Valkoinen terrori. Luku. Katsaus valkoiseen terroriin. Väliverho on laskettu Suomen luokkasotaa seuranneen verisen draaman eteen, mutta vielä kymmenen vuoden kuluttuakin palautuu näkymieliin kammottavana, tuskaa ja vihaa synnyttävänä. Kun taistelut olivat päättyneet ja porvaristo oli ulkovaltojen avulla päässyt voitolle, alkoi hirvittävä valkoinen terrori. Työväenluokka oli kuin verissään makaava haavoitettu jättiläinen, jonka kimppuun korpitkin ovat uskaltaneet nokkansa ja kyntensä iskeä. Historiasta emme löydä saastaisempia lehtiä kuin mitä ovat ne, joille Suomen lahtarien kostonleikki vuonna 1918 on piirretty. Kostonhimoan tyydyttääkseen porvaristo polkijalkoihinsa lait ja oikeuskäsitteet. Koko työväenluokka oli valkoisen terrorin jaloissa parjasluokkana. Yksikään sen jäsenistä ei ollut turvattu. Sarkanuttuun pukeutunut, valkoista käsivarsinauhaa kantava pyöveli ei säästänyt naista, ei lasta, ei vanhusta, eikä nuorukaista. Telotukset. Suomen metsät ja sorakuopat tietävät kertoa mitä kylmäverisimmistä joukkotelotuksista. Ei riittänyt, että työläisiä olisi keväällä ja kesällä 1918 tapettu yksitellen. Ei, niitä raahattiin telotuspaikalle joukottain. Pantiinpa vangitut työläiset ensin kaivamaan omat hautansa ja sen jälkeen asettumaan se isomaan haudan partaalle ollakseen valmiina kaatumaan hautaan saatuaan kuulan rintaansa lahtarien kivääreistä. Käytettävissä on lukemattomasti todistuksia mitä kaameimmista telotuksista, jotka vasta myöhemmin ovat tulleet päivänvaloon. Yksin tätä teostakin varten on kirjoitettu lukuisia sydäntävihlovia kertomuksia, mutta tilanahtaus ei salli niiden julkaisemista tällä kertaa. Sen lisäksi, että yksityiset lahtarit telottivat vangiksi saamiaan työläisiä omien mielijohteidensa tyydyttämiseksi, oli toiminnassa erikoisia kenttäoikeuksia, jotka jakelivat kuolemantuomioita runsaalla kädellä. Mitkään Suomen lait eivät tunne kenttäoikeuksia, mutta siitä huolimatta ylläpiti niitä laillisuuden puolesta taistellut valkoinen hallitus ja niiden langettamat tuomiot lasketaan tuhansissa. Valkoistenkin sotilaiden kertomusten mukaan ammuttiin vangiksi saatuja työläisiä kuin koiria joukottain. Vielä senkin jälkeen, kun Senaatin tiedonannossa toukokuun 18 päivältä julistetaan kapinan voitollisesta loppumisesta, jatkavat kenttäoikeudet työtään eikä ihmekkään. Valkoiset olivat jatkuvasti harjoittaneet katalaa kiihotusta. Papit, kirjailijat ynnä muut valkoisen sivistyneistön edustajat olivat yllyttäneet alhaisella vaistolla varustettuja joukkioita ryöstämään ja murhaamaan. Veri virtasi valtoinaan. Laatimiemme tilastojen mukaan telotettiin vuonna 1918 14 604 työläistä. Tähän määrään eivät sisälly rintamilla kaatuneet punakaartilaiset, vaan käsittää se yksinomaan valkoisten koston uhriksi joutuneet työläiset. Lahtarit ovat mielellään puhuneet punaisesta terrorista ja sepittäneet kirjan sitä varten, ettei totuus unohtuisi, mutta kuitenkaan eivät he ole saaneet tilastoihin muuta kuin 630 punaisella alueella tapahtunutta murhatyötä, joiden uhriksi joutui valkoisia juonittelijoita. Edelleen on myönnettävä, että punakaartin johto, kansanvaltuuskunta ja johtavat henkilöt lakkaamatta varottivat punakaartilaisia turvaantumasta väkivaltaisiin keinoihin aseettomia lahtareitakaan vastaan. Tästä on olemassa lukuisia esimerkkejä. Valkoiset sen sijaan murhaajiaan yllyttivät. Keskisuomalainen nimisessä lehdessä kehottaa muun muassa nimim. Jääkäri lahtareita julmaan kostoon mikään hempeys ei saanut tulla kysymykseen kohdeltaessa punaisia. Lainaamme tämän lausunnon, koska se on tyypillinen lukemattomista valkoisten kynäsankarien kiihotuskirjoituksista. Artikkelissa sanotaan. Antakaamme veitsi lääkärin käteen ja kehoittakaamme häntä leikkaamaan pois mätänevä jäsen ruumiista, jotta kuitenkin henki voitaisiin pelastaa. Ja tällöin ei ole haikeamielisyys ja väärä hempeys paikallaan on rikolliselle itselleen parempi lähettää hänet kaikki oikeamielisen tuomioistuimen eteen katuvalla mielellä, kuin että sentimentaalisesti hänen katuvaisuutensa johdosta etsitään lieventäviä asianhaaroja ja hänet pistetään linnaan, jossa hän jälleen sydämensä paaduttaa ja kenties katumattomana astuu korkeimman eteen, ehkä vasta vuosien kuluttua monessa tapauksessa kerkesivät punaiset rangaista henkilöitä, jotka väkivaltaisilla töillään vetivät vallankumouksen asiaa lokaan, mutta valkoiset sen sijaan nostivat suurmurhaajansa maineen kukkuloille ja joulukuun 7. päivänä 1918 julkaisivat manifestin, jolla tehdään mahdottomaksi valkoisten rikollisten syytteeseen asettaminen. Telotuksia koskevat tilastot yksistään puhuvat kaameata kieltä. Ne synnyttävät koko työväenluokassa inhoa, vihaa ja syvää halveksumista porvaristoa kohtaan. Tehtyä ei voida muuttaa tekemättömäksi. Kuolleita ei voida herättää. Leskien kyyneleet ovat vuotaneet, orpojen itku on muuttunut nyhkytykseksi, mutta muistot eivät lakkaa kirvelemästä. Vuoden 1918 hirveät telotusnäytelmät palautuvat vielä vuosikymmenien takaa silmiemme eteen olkoot ne porvaristolle lakkaamattomana painajaisena. Vaivatko ne loppumaattomasti sen mielen rauhaa. Vankileirit. Valkoisten koston toiseksi ilmenemismuodoksi muodostuivat vankileirit. Punaisen kaartin osastoja oli eri puolilla maata antaantunut valkoisten armoille siinä hyvässä uskossa, että heitä kohdellaan kansainvälisten sotalakien mukaan. Ne vangitut, joita ei telotettu, teljettiin tilapäisille vankileireille. Taisteluiden yhteydessä vangituiden lisäksi suljettiin leireille henkilöitä, jotka pidätettiin kauttamaan toimitetuissa ajojahdeissa. Ilmiantojen perusteella hääräsivät lahtarit kuin villipedot ja täyttivät vankilat ja vankileirit tulvilleen. Tilastot vankileireille teljetyiden punaisten lukumäärästä ovat ristiriitaiset. Sotavankilaitoksen ylipäällikkö arvioi, että vankien korkein määrä olisi ollut 82 000, mutta todennäköisesti oli se suurempi. Melkoisella varmuudella voidaan sanoa, että keväällä 1918 oli vankileireillä kaikkiaan noin 90 000 punaista. Vankileirejä oli muun muassa seuraavilla paikkakunnilla Helsinki, Viapori, Santahamina, Katajanokka, Hämeenlinna, Kuopio, Lahti, Henala, Mikkeli, Oulu, Riihimäki, Tammisaari, Tampere, Turku, Vaasa, Viipuri, Raahe, Kokkola, Lappeenranta ja Artjärvi. Tilapäisiä vankileirejä tai vankisirtoloita oli muun muassa seuraavilla paikkakunnilla: Kannus, Kouvola, Joensuu, Vöyry, Jyväskylä, Käkisalmi, Pietarsaari, Vilppula, Hunsala ja Konnunsuo. Kaikkiaan oli keskitysleirejä toukokuulla 63, kesäkuulla 20 ja vielä joulukuulla 9. Suomen vankileirit ennättivät saada jo kansainvälisen kuuluisuuden. Jos telotukset lankeavat Suomen porvariston häpeäksi, niin vankileirit sitä yhä lisäävät. Valkoinen hallitus ei kyennyt ylläpitämään leireillä edes alhaisimmankaan vaatimuksen mukaisia olosuhteita, ja vaikka sen johdosta kuolema niitti runsasta satoa, ei se suostunut vankeja vapauttamaan. Ahtaissa ja likaisissa leireissä näennytettiin avuttomia miehiä ja naisia. Tilastomme vankileireillä kuolleista eivät ole täydelliset, mutta porvarillistenkin tietojen mukaan kuoli leireillä 9496 henkeä. Lukumäärää voidaan kuitenkin pitää alhaisena ja varmuudella voidaan sanoa, että vankileireillä kuoleiden lukumäärä nousee toiselle kymmenelle tuhannelle. Eduskunnassa huhtikuun 30. päivänä esitetyn välikysymyksen johdosta syntyneessä keskustelussa selitti Sosdem. ED. Hakkila virallisten viikkoraporttien osoittavan, että vankileireillä kuoli neljän kuukauden kuluessa 11 000 tutkintovankia ja että koko vuonna kuoli kaikkiaan 14 000 vankia. Pääsyyt, joiden takia vankileirit muodostuivat työläisten kuoleman esikartanoiksi, olivat nälkä, ahtaus, likaisuus, syöpäläiset, sairaudet, raakakohtelu, ikävä ja murheomaisten kohtalosta, toiveiden pettymys ja alituinen jännitys omasta kohtalosta. Olosuhteet eri leireillä olivat jokseenkin samanlaiset. Ei voida sanoa, että toisessa leirissä olisi ollut parempi olla kuin toisessa. Suurissa vankileireissä oli tavallisesti kyllä ruoka niukempaa kuin pienemmissä, mutta missään leirissä ei se vastannut edes alhaisinta määrää, minkä ihminen tarvitsee ravinnokseen. Useimmat kuolemantapaukset johtuivatkin nälästä tai siitä seuranneesta alttiudesta tauteihin. Kun vankileiriskandaali kehittyi lopuksi julkiseksi, alkoi porvariston omastakin leiristä viimein nousta miehiä, jotka uskalsivat nostaa äänensä ihmisyyden puolesta. Tämä johtikin valkoisen hallituksen jouduttamaan kapinallisten tuomitsemista niin sanotuissa valtiorikosoikeuksissa. Kertomukset vankileireistä tarjoavat jälkipolville mitä mielenkiintoisinta lukemista, mutta ennen kuin siirrymme niihin, tutustukaamme hiukan valkoisesta terrorista laadittuihin tilastoihin. Tilastoja Valtion laatimien tilastojen mukaan kuoli vuonna 1918 Suomessa kaikkiaan 95.102 henkeä. Kun vuonna 1916 kuoli 58 863 henkeä, ja tätä määrää voidaan pitää yleensä normaalisena, niin jää vuosien 1918 ja 1916 kuolleisuusmäärän erotus yksin omaan luokkasodan ja valkoisten murharaivon laskuun. Täten saadaan uhriluvuksi 36 239. Rintamilla kaatuneiden lukumäärä oli seuraava. Punaisia 3463. Valkoisia 3178. Tuntemattomia 153. Yhteensä 6794. Tauteihin kuoli sotatoimien aikana. Punaisia 526. Valkoisia 195. Tuntemattomia 270. Yhteensä 991. Kaatuneita ja kuolleita yhteensä 7785. Punaisten alueella surmattu valkoisia 630. Yhteensä 8415. Kun tämä luku vähennetään luokkasodan yhteisestä uhrimäärästä 36 236 osoittaa jäännös 27 821 valkoisen terrorin uhrimäärää ja saamme siis seuraavan tilaston. Kaatuneita ja kuolleita yhteensä 7 785. Punaisen terrorin uhreja 630. Valkoisen terrorin uhreja 27 820 yhteen. Yhteensä 36 236. Laatimamme tilaston mukaan on valkoisten telottamien punaisten lukumäärä 14 604, joten tämän laskelman mukaan jää vankileirillä tapettujen lukumääräksi yli 10 000. Vaasan läänin maaherran, edustaja Sarlinin eduskunnassa huhtikuun 30. päivä 1919 esittämien numerotietojen perusteella kuoli vankileireillä yhteensä 11 783 vankia, joista sairaaloihin 9010 ja kasarmeihin 2773. SOS, DEM Puoluetoimikunnan keräämien tilastojen mukaan kuoli vankiloissa vuonna 1918 kaikkiaan 8,376 punaista ja heti vankilasta päästyä 710 punaista. Puoluetoimikunta kuitenkin myöntää, etteivät tilastot ole täydelliset. Sosiaalihallituksen tilaston mukaan jäi luokkasodassa täpetuilta yli 20 000 lasta orvoksi. Todellisuudessa on sotaorpojen lukumäärä paljon suurempi. Tilastoa valkoisen terrorin uhreista paikkakunnittain. Täydellistä tilastoa valkoisen terrorin uhreista ei voida mitenkään saada. Alla olevat tilastot, jotka perustuvat sanomalehdissä julkaistuihin selostuksiin ja moniin muihin tietolähteisiin, lienevät täydellisimmät, mitä tähän mennessä on vielä laadittu, mutta puutteellisuuksia on näissäkin vielä havaittavissa. Myöhemmin saatujen tietojen perusteella on kuitenkin melkoisessa määrässä voitu täydentää ja korjata esimerkiksi Tannerin puolustuspuheessa esitettyjä tilastoja, jotka kaameudellaan hämmästyttivät koko sivistynyttä maailmaa. Alla olevaa tilastoa laadittaessa on käytettävissä ollut Amerikassa kerätty Suomen luokkasodan arkisto. Valitettavasti ei ole onnistuttu saamaan tietoja kaikista pitäjistä, kunnista eikä kaupungeistakaan, joten loppusumma saattaa olla jonkun verran toisenlainen kuin mitä alla olevista tilastoista tulee. Akaa 79 teloitettua, 85 vankileirillä kuollutta. Alajärvi 2 teloitettua. Alastaro 28 teloitettua, 58 vankileirillä kuollutta. Alavieska. Yksi vankileirillä kuollut. Alavuus. Kaksi vankileirillä kuollutta. Angelniemi yksi teloitettu, seitsemän vankileirillä kuollutta. Anjala, 30 vankileirillä kuollutta. Andrea 29 teloitettua, 23 vankileirillä kuollutta. Anttola 4 teloitettua, kaksi vankileirillä kuollutta. Artjärvi 35 teloitettua, 20 vankileirillä kuollutta. Asikkala 32 teloitettua, 6 vankileirillä kuollutta. Askola 9 teloitettua, 20 vankileirillä kuollutta. Aura 1 teloitettu, 12 vankileirillä kuollutta. Dragjärd. 14 vankileirillä kuollutta. Eräjärvi 4 teloitettua, 17 vankileirillä kuollutta. Espoo 11 teloitettua, 52 vankileirillä kuollutta. Eura 198 teloitettua, 65 vankileirillä kuollutta. Eurajoki 27 teloitettua, 37 vankileirillä kuollutta. Evijärvi 2 teloitettua, 3 vankileirillä kuollutta. Finbi 3 teloitettua, 25 vankileirillä kuollutta. Halikko 3 teloitettua, 30 vankileirillä kuollutta. Hangon maalaiskunta. 18 vankileirillä kuollutta. Hankasalmi 2 teloitettua, 4 vankileirillä kuollutta. Hankilahti 19 vankileirillä kuollutta. Harjavalta 12 teloitettua, 11 vankileirillä kuollutta. Hartola 5 teloitettua, 30 vankileirillä kuollutta. Haukipudas 1 teloitettua, 10 vankileirillä kuollutta. Haukivuori kolme vankileirillä kuollutta Hausjärvi 87 teloitettua 59 vankileirillä kuollutta Hattula 34 teloitettua 56 vankileirillä kuollutta Hauho 63 teloitettua 53 vankileirillä kuollutta Heinävesi 9 teloitettua 3 vankileirillä kuollutta Heinolan maalaiskunta 44 teloitettua 10 vankileirillä kuollutta Helsingin pitäjä. 95 vankileirillä kuollutta. Hiitolla 2 teloitettua, 10 vankileirillä kuollutta. Hinnerjoki. 10 vankileirillä kuollutta. Hirvensalmi 10 teloitettua. Hollolla 42 teloitettua, 18 vankileirillä kuollutta. Humppila 57 teloitettua, 42 vankileirillä kuollutta. Huittinen 39 teloitettua, 121 vankileirillä kuollutta. Huopalahti 45 teloitettua. Hyrynsalmi 1 vankileirillä kuollut. Hyvinkää 216 teloitettua. Hämeenkyrö 97 teloitettua, 134 vankileirillä kuollutta. Hämeeninnan maalaiskunta 13 teloitettua, 18 vankileirillä kuollutta. Iitti 41 teloitettua, 34 vankileirillä kuollutta. Ilomantsi 9 vankileirillä kuollutta. Imatra 1 teloitettu. Impilahti 2 teloitettua. Inari 2 teloitettua. Inko 20 teloitettua. Jakkima 12 vankileirillä kuollutta. Jala 20 vankileirillä kuollutta. Janakkala 43 teloitettua, 50 vankileirillä kuollutta. Johanneksen pitäjä 20 teloitettua, 15 vankileirillä kuollutta. Jokela 10 teloitettua. Jokioinen 65 teloitettua, 32 vankileirillä kuollutta. Joroinen 146 teloitettua, 6 vankileirillä kuollutta. Jotsa 3 teloitettua, 25 vankileirillä kuollutta. Joutseno 29 teloitettua, 57 vankileirillä kuollutta. Juupajoki 66 teloitettua, 15 vankileirillä kuollutta. Juva 4 vankileirillä kuollutta. Jyväskylän maalaiskunta 3 teloitettua, 6 vankileirillä kuollutta. Jämijärvi 6 teloitettua, 12 vankileirillä kuollutta. Jänsä 250 teloitettua, 60 vankileirillä kuollutta. Jääski 6 teloitettua, 4 vankileirillä kuollutta. Kaarina 64 vankileirillä kuollutta. Kajaanin maalaiskunta 6 vankileirillä kuollutta. Kalvola 62 teloitettua, 41 vankileirillä kuollutta. Kangasala 22 teloitettua, 63 vankileirillä kuollutta. Kangaslampi 13 teloitettua Kankaampää 12 teloitettua, 18 vankileirillä kuollutta. Kannus 2 teloitettua, 2 vankileirillä kuollutta. Karhulan tehdasalue 76 teloitettua. Karinainen 5 teloitettua, 27 vankileirillä kuollutta. Karisalmi 13 teloitettua. Karja 40 teloitettua, 28 vankileirillä kuollutta. Karjalan kauppala. Yksi vankileirillä kuollut. Karjalohja 9 teloitettua, 20 vankileirillä kuollutta. Karkku 12 teloitettua, 40 vankileirillä kuollutta. Karstula 5 teloitettua. Karvia. Kolme vankileirillä kuollutta. Kauhava neljä teloitettua, 5 vankileirillä kuollutta. Kaukola 4 teloitettua. Kauvatsa 30 teloitettua, 40 vankileirillä kuollutta. Kemi 50 teloitettua. Kemin maalaiskunta 12 teloitettua, 8 vankileirillä kuollutta. Kemijärvi 6 teloitettua. Keuru 13 teloitettua, 6 vankileirillä kuollutta. Kiikka 16 teloitettua, 50 vankileirillä kuollutta. Kiikoinen 10 teloitettua. Kirvu 6 teloitettua, 9 vankileirillä kuollutta. Kisko 1 yksi teloitettu, 11 vankileirillä kuollutta. Kiukainen 78 teloitettua, 30 vankileirillä kuollutta. Kite 5 vankileirillä kuollutta. Koivisto 88 teloitettua, 3 vankileirillä kuollutta. Kokemäki 60 teloitettua, 10 vankileirillä kuollutta. Kontiolahti 5 teloitettua. Korpilahti 33 teloitettua, 13 vankileirillä kuollutta. Korpiselkä 2 teloitettua, 1 vankileirillä kuollut. Kortesjärvi 2 teloitettua, 1 vankileirillä kuollut. Koski, Turun lääni. 12 vankileirillä kuollutta. Koski, Hämeen lääni 15 teloitettua, 12 vankileirillä kuollutta. Kruunupy 2 teloitettua. Kuhmalahti 9 teloitettua, 20 vankileirillä kuollutta. Kuhmoinen 40 teloitettua, 11 vankileirillä kuollutta. Kuhmoniemi 8 vankileirillä kuollutta. Kuivaniemi 2 teloitettua. Kuolajärvi 12 teloitettua. Kuopion maalaiskunta 35 vankileirillä kuollutta. Kuorevesi 5 teloitettua, 28 vankileirillä kuollutta. Kuru 15 teloitettua. Kuusankosken ja Kymin tehdasalue 300 teloitettua. Kulla 11 teloitettua, 72 vankileirillä kuollutta. Kuusjoki 10 vankileirillä kuollutta. Kuusjärvi 2 vankileirillä kuollutta kylmä koski 28 teloitettua, 24 vankileirillä kuollutta. Kymi 93 teloitettua, 189 vankileirillä kuollutta. Kytöjärvi 10 teloitettua. Käkisalmi. 5 vankileirillä kuollutta. Kärkölä 13 teloitettua, 11 vankileirillä kuollutta. Kärsämäki. 2 vankileirillä kuollutta. Köyliö. 49 vankileirillä kuollutta. Laitila. 13 vankileirillä kuollutta. Lammi 85 teloitettua, 28 vankileirillä kuollutta. Lappe 121 teloitettua, 48 vankileirillä kuollutta. Lappi, Uusimaa 4 teloitettua, 17 vankileirillä kuollutta. Laptrask 4 teloitettua, 4 vankileirillä kuollutta. Lapvärt. Yksi vankileirillä kuollut. Laukaa kolme teloitettua, neljä vankileirillä kuollutta. Lavia kymmenen teloitettua. Lemi 18 teloitettua, kuusi vankileirillä kuollutta. Lempäällä 128 teloitettua. Lemu. Yhdeksän vankileirillä kuollutta. Leppävirta. 30 vankileirillä kuollutta. Lieksa 48 teloitettua. Lieto 10 teloitettua 37 vankileirillä kuollutta. Lohja 48 teloitettua 106 vankileirillä kuollutta. Loimaa 33 teloitettua 150 vankileirillä kuollutta. Loppi 52 teloitettua 50 vankileirillä kuollutta. Luhanka 1 teloitettu, 1 vankileirillä kuollut. Luopioinen 28 teloitettua, 59 vankileirillä kuollutta. Luumäki 85 teloitettua, 26 vankileirillä kuollutta. Luvia 1 teloitettu. Längelmäki 11 teloitettua. Marttila. 13 vankileirillä kuollutta. Masku 3 teloitettua, 7 vankileirillä kuollutta merikarvia 45 teloitettua, 30 vankileirillä kuollutta. Messukylä. 5 vankileirillä kuollutta. Metsämaa. 22 vankileirillä kuollutta. Metsäpirtti 26 teloitettua, 10 vankileirillä kuollutta. Mikkelspiltom 7 teloitettua. Miehikkälä 40 teloitettua, 52 vankileirillä kuollutta. Mouhijärvi 140 teloitettua, 20 vankileirillä kuollutta. Multia 1 teloitettu, 4 vankileirillä kuollutta. Mustion tehdasal. 5 vankileirillä kuollutta. Mynämäki 3 teloitettua, 17 vankileirillä kuollutta. Mäntsälä. 32 vankileirillä kuollutta. Mäntyharju 100 teloitettua, 35 vankileirillä kuollutta. Nakkila. 45 vankileirillä kuollutta. Nastola 27 teloitettua, 22 vankileirillä kuollutta. Normarkku 116 vankileirillä kuollutta. Nummi, Uusimaa 25 teloitettua, 9 vankileirillä kuollutta. Nurmes 3 teloitettua. Nurmijärvi 68 teloitettua, 37 vankileirillä kuollutta. Nurmo 27 teloitettua, 4 vankileirillä kuollutta. Orimattila 33 teloitettua, 41 vankileirillä kuollutta. Oulunjoki 9 vankileirillä kuollutta. Pavola 17 vankileirillä kuollutta. Padasjoki 53 teloitettua, 31 vankileirillä kuollutta. Paimio 18 vankileirillä kuollutta. Parainen neljä teloitettua, 20 vankileirillä kuollutta. Parikkala. Kahdeksan vankileirillä kuollutta. Perkijärvi 39 teloitettua. Pernaja 11 teloitettua, 34 vankileirillä kuollutta. Perniö. 13 vankileirillä kuollutta. Vertteli kaksi teloitettua, 15 vankileirillä kuollutta. Petäjävesi kuusi teloitettua, neljä vankileirillä kuollutta. Pieksämäki. Kuusi vankileirillä kuollutta. Pielavesi kaksi teloitettua, kaksi vankileirillä kuollutta. Pielisjärvi 15 teloitettua, 15 vankileirillä kuollutta. Pikkiö. 21 vankileirillä kuollutta. Pihtipudas. 9 vankileirillä kuollutta. Pirkkala 45 teloitettua, 100 vankileirillä kuollutta. Pohjan P. 14 teloitettua, 43 vankileirillä kuollutta. Polvijärvi 2 teloitettua. Pomarkku 9 teloitettua, 27 vankileirillä kuollutta. Porin maalaiskunta 45 teloitettua, 114 vankileirillä kuollutta. Pornainen 2 teloitettua, 23 vankileirillä kuollutta. Pukkilla 2 teloitettua, 8 vankileirillä kuollutta. Punkalaidun 19 teloitettua, 121 vankileirillä kuollutta. Pusula 30 teloitettua, 6 vankileirillä kuollutta. Puumalla 3 teloitettua. Pyhtää 26 teloitettua, 15 vankileirillä kuollutta. Pyhäjärvi 36 teloitettua, 47 vankileirillä kuollutta. Pyhäjärvi Oulun lääni. Kolme vankileirillä kuollutta. Pyhäjoki viisi teloitettua. Pälkäjärvi. Kahdeksan vankileirillä kuollutta. Pälkäne 17 teloitettua. Pöytyä ja aura. 135 vankileirillä kuollutta. Raisio. 12 vankileirillä kuollutta. Rauman maalaiskunta 6 teloitettua, 17 vankileirillä kuollutta. Rautu 304 teloitettua. Rautalampi 14 vankileirillä kuollutta. Rantasalmi 3 vankileirillä kuollutta. Reitkalli 20 teloitettua. Renko 15 teloitettua, 23 vankileirillä kuollutta. Riihimäki 500 teloitettua. Ristiinä 7 teloitettua, 2 vankileirillä kuollutta. Rovaniemi 32 teloitettua. Ruokolahti 36 teloitettua, 31 vankileirillä kuollutta. Ruotsin pyhtää 23 teloitettua, 25 vankileirillä kuollutta. Ruovesi. 300 vankileirillä kuollutta. Rymättylä 1 teloitettu, 8 vankileirillä kuollutta. Räisälä 2 teloitettua, 10 vankileirillä kuollutta. Rääkkylä. 6 vankileirillä kuollutta. Saarijärvi 3 teloitettua, 5 vankileirillä kuollutta. Sahalahti 23 vankileirillä kuollutta. Sammatti 35 teloitettua, 5 vankileirillä kuollutta. Seinäjoki 34 teloitettua. Sauvo 14 teloitettua, 11 vankileirillä kuollutta. Siikainen 9 teloitettua, 7 vankileirillä kuollutta. Sippola 20 teloitettua, 22 vankileirillä kuollutta. Siuntio. 40 vankileirillä kuollutta. Soanlahti 2 teloitettua, 2 vankileirillä kuollutta. Sodankylä 5 teloitettua. Sommerniemi 19 teloitettua, 15 vankileirillä kuollutta. Somero 76 teloitettua, 51 vankileirillä kuollutta. Sotkamo kaksi teloitettua, kolme vankileirillä kuollutta. Sulkava kaksi teloitettua, kahdeksan vankileirillä kuollutta. Suodenniemi 40 teloitettua, 60 vankileirillä kuollutta. Suomenniemi 8 teloitettua, 7 vankileirillä kuollutta. Suomussalmi 1 teloitettu. Suoniemi 15 teloitettua, 7 vankileirillä kuollutta. Säkylä. 32 vankileirillä kuollutta. Sääksmäki 170 teloitettua, 121 vankileirillä kuollutta. Sääminki 2 teloitettua, 3 vankileirillä kuollutta. Taivassalo. 3 vankileirillä kuollutta. Tammela 291 teloitettua, 130 vankileirillä kuollutta. Forssa 400. Tarvasjoki. 20 vankileirillä kuollutta. Teisko. 20 vankileirillä kuollutta. Herijoki 18 teloitettua, 8 vankileirillä kuollutta. Tohmajärvi 4 teloitettua. Toivakka. 7 vankileirillä kuollutta. Tottijärvi 39 teloitettua, 10 vankileirillä kuollutta. Tuulos 34 teloitettua, 18 vankileirillä kuollutta. Tuusniemi. 20 vankileirillä kuollutta. Tuusulla 31 teloitettua, 64 vankileirillä kuollutta. Tyrväntö 26 teloitettua, 13 vankileirillä kuollutta. Tyrvää. 76 vankileirillä kuollutta. Töysä. 2 vankileirillä kuollutta. Ulvilla 32 teloitettua, 158 vankileirillä kuollutta. Urjala 80 teloitettua, 134 vankileirillä kuollutta. Valkealla 211 teloitettua, 103 vankileirillä kuollutta. Vampula 39 vankileirillä kuollutta. Vanaja 30 teloitettua, 28 vankileirillä kuollutta. Varkaus 450 teloitettua. Vesanto 8 vankileirillä kuollutta. Vesilahti 29 teloitettua, 43 vankileirillä kuollutta. Vihti 160 teloitettua, 10 vankileirillä kuollutta. Viipurin maalaiskunta 121 teloitettua, 20 vankileirillä kuollutta. Viitasaari 3 vankileirillä kuollutta. Viljakkala 4 teloitettua, 8 vankileirillä kuollutta. Vilppula 39 teloitettua, 55 vankileirillä kuollutta. Vimpeli 1 teloitettu. Virolahti 10 teloitettua, 19 vankileirillä kuollutta. Voikka 114 teloitettua. Värtsilä 13 vankileirillä kuollutta. Ylivieska 15 teloitettua, 1 vankileirillä kuollutta. Yläjärvi 10 teloitettua, 38 vankileirillä kuollutta. Yläne 8 teloitettua, 29 vankileirillä kuollutta. Ypäjä 28 teloitettua, 34 vankileirillä kuollutta. Atsari 38 teloitettua. Yhteensä 8056 teloitettua, 6584 vankileirillä kuollutta. Kaupungeissa. Helsinki 400 teloitettua, 885 vankileirillä kuollutta. Hamina 269 teloitettua. Heinola 4 teloitettua. Hämeenlinna 44 teloitettua, 16 vankileirillä kuollutta. Joensuu 300 teloitettua. Jyväskylä 10 teloitettua. Kajaani 8 teloitettua, 14 vankileirillä kuollutta. Kemi 130 teloitettua. Kotka 1200 teloitettua, 85 vankileirillä kuollutta. Kokkola 50 teloitettua, 5 vankileirillä kuollutta. Kakisalmi 11 teloitettua. Kuopio 13 teloitettua. Lahti 76 teloitettua, 33 vankileirillä kuollutta. Lappeen ranta 21 teloitettua. Oulu 8 teloitettua, 25 vankileirillä kuollutta. Porvoo 17 teloitettua, 8 vankileirillä kuollutta. Pori 82 teloitettua. Pietarsaari 12 teloitettua. Rauma 20 teloitettua, 22 vankileirillä kuollutta. Savonlinna 6 teloitettua, 2 vankileirillä kuollutta. Tampere 600 teloitettua. Turku 200 teloitettua. Uusikaupunki 16 teloitettua, 22 vankileirillä kuollutta. Uusi 44 teloitettua, kaksi vankileirillä kuollutta. Vaasa 7 teloitettua, kaksi vankileirillä kuollutta. Viipuri 3000 teloitettua, kolme vankileirillä kuollutta. Yhteensä 4604 teloitettua, 7708 vankileirillä kuollutta. Vankileireillä kuolleista kaupunkien asukkaista ei ole käytettävissä täydellisempiä tilastoja, joten yksityiskohtaisiin tietoihin perustuvaa loppusummaa emme kykene esittämään. Luku, valkoinen terrori ja vankilat. Ensimmäinen terrori rintaman takana. Ei ole julmempaa petoa kuin porvari, jonka kukkaroon on koskettu. Mottona olevan lauseen paikkansa pitäväisyyden on Suomen lahtariporvaristo vuoden 1918 kansalaissodan aikana ja sitä seuranneena vainon vuosina mitä kouraan tuntuvimmalla tavalla osoittanut. Se käsitti aivan hyvin, että Venäjän maaliskuun vallankumouksen jälkeen alkanut Suomen työväenluokan liikehtiminen ja sitä seurannut työläisten taistelusuojeluskuntia vastaan uhkasi sen riistoetuja. Sen tähden varusti se 1917 kesällä ja syksyllä suojeluskuntiansa sellaisella innolla ja sen tähden esiintyi se työläisten kärsimän tappion jälkeen niin rajattoman veren ja kostonhimon valtaamana. Porvariston terrori itse luokkataistelujen aikana rintaman selkäpuolella osoittaa jo itse asiassa sen todellisen luonteen ja tarkoituksen. Sen tarkoituksena ei ollut suinkaan vain järjestyksen palauttaminen niin kuin he itse ovat yrittäneet maailmalle uskotella. Sen tarkoituksena oli alusta alkaen tuhota työläisten järjestöt ja kaikki tietoinen työläisaines mahdollisimman tarkkaan. Tässä tarkoituksessa kylvivät lahtarimurhaajat jo heti taistelujen alettua rintaman selkäpuolellakin kuolemaa ja kauhua ympärilleen kuten tiedetään joutui Pohjois- ja Itä-Suomi lahtarikaartien haltuun miltei kokonaan ilman taisteluja. Ainoastaan Varkaudessa, Kuopiossa, Oulussa ja Tervolassa oli jonkunlaiset taistelut. Niistäkin oli Varkauden taistelu ainoa vakavampi yritys puolustautua päälle hyökkäävää vihollista vastaan. Sen lisäksi lienee Mikkelistä tavattu punakaartilta joku kymmenen kivääriä. Mutta yleensä oli työväestö tässä osassa Suomea kokonaan vailla aseita. Jo tästä syystä ei sillä monellakaan paikkakunnalla voinut olla aikomustakaan ryhtyä taisteluun porvaristoa vastaan. Mutta tämä ei mitään merkinnyt silloin, kun porvari oli joutunut murhahimon valtaan. Sille oli pääasia tuhota kaikki työläiset, jotka vähänkin olivat osoittaneet halua vapautua porvariston talutusnuorasta. Varsinkin järjestöjen etupäässä toimineet toverit joutuivat sen vihalle alttiiksi. Keitä ei heti tapettu, ne koottiin vankileireille, joissa nälkä, kenttätuomioistuimet ja vartijain vahingonlaukaukset harvensivat alituisesti rivejä. Tällä tavalla murhattiin esimerkiksi Pietarsaaressa jo tammikuun lopussa Leipuri ja kansanedustaja Kalle Suosalo sekä kuusi muuta paikallista työväenluottamusmiestä työväentalon edustalla. Murhaajat jättivät vielä ruumiit kadulle, niin kuin salamurhaajat ainakin. Samoin tulivat suojeluskuntalaiset Käkisalmessa ammattiosaston kokoukseen ja vangitsivat miltei kaikki osanottajat. Tapettaviksi vietiin heti toverit A, Kivivalli, Havikka, Mikko Asikainen, Komulainen ja Savolainen. Kaikkiaan tapettiin siellä 21 työläistä. Sortavalassa tapettiin kymmenkunta henkeä. Varsinkin kelloseppä Sainion murha tapahtui raakamaisella tavalla. Käkisalmesta ja Sortavalasta oli viime mainittuun paikkaan koottu yli 300 vankia. Joukossa oli myöskin Savonlinnan piirin järjestyskaartin päällikkö J. Johansson, jota lahtarit kävivät kahden viikon ajan joka yö rääkkäämässä. Kun hän ei sittenkään lannistunut, niin vietiin hänet Seinäjoelle, jossa murhattiin 22. päivänä helmikuuta 1918 kuvaavaa sivistyneiden, porvarien johdossa olevien suojeluskuntien raakamaisuudelle jo tähän aikaan oli, että juopuneet suojeluskuntalaiset Sortavalan poliisi vankilassa raiskasivat Parikkalan pitäjästä kotoisin olevaa nuorta tyttöä toisten naisten täytyen katsella vieressä. Kuuluisimmaksi näistä Lahtarin rintaman takana järjestämistä rauhallisten ihmisten teurastuksista on tullut se, jonka Rusthollari-saari järjesti Veikko Sippolan ja entisen Viinatrokarin Jussi Romin avustuksella Jämsän kirkon kellotapulissa. Joku vuosi sitten noita teurastajia vastaan nostetun oikeusjutun yhteydessä selvisi, että mainitussa kellotapulissa oli murhattu ainakin 70 työläistä. Toisena teurastuspaikkana käytettiin Rusthollari-saaren riihtä. 1925 syksyllä Hirtti saari itsensä samaan riiheen, jossa oli aikaisemmin omin käsin tappanut punikkeja. Jansassa tapettiin ainakin 185 työläistä, toisten tietojen mukaan 400 henkeä. Kun näiden murhien johdosta nostettiin syyte mainittua Veikko Sippolaa vastaan, niin auttoivat Suomen viranomaiset hänet karkaamaan Amerikaan ja, kun Amerikan hallitus vangitsi hänet, niin hankittiin hänelle vapaaksi pääsyyn tarpeellinen takuuraha. Sittemmin hävisi hän teille tietymättömille, jättäen takausrahat lunastamatta. Yleensä on tapettujen luvusta ollut vaikea saada täsmällistä tietoa. Suuri joukko jää niistä ainaiseksi hämäryyden peittoon. Mutta sikäli, kun tiedetään tapettiin niinkin kaukana rintamalta kuin Joroisissa 146 henkeä. Rovaniemellä noin 60, Kemissä 40-50, Torniossa ja Kemijärvellä yli 10 kummassakin. Kemiin vietiin Oulustakin työläisiä tapettavaksi. Paitsi näitä vangiksi otettujen työläisten tappamisia, joita emme yritäkään tässä kaikkia luetella, tapettiin myös paljon sellaisia työläisiä, jotka eivät suostuneet lähtemään lahtariarmeijaan. Siten tapettiin esimerkiksi Oulussa ainakin neljä lähipitäjistä kotoisin olevaa nuorukaista. Toveri Veitsiluodon tappoivat suojeluskuntalaispoikaset taas Oulun läänin vankilan käytävälle, kun hän otti vesijohdosta vettä juodakseen. Siellä, missä työväki oli vähänkin aikaa tilaisuudessa pitämään puoliansa päälle hyökkäävää lahtarijoukkoa vastaan, siellä ei porvariston terrorilla ollut mitään rajoja. Varkaudessa esimerkiksi oli työväellä käytettävänään vain 80 kivääriä monta kertaa voimakkaampaa ja paremmin varustettua vihollista vastaan. Heti taistelun päätyttyä määräsivät lahtarit, että vangeista on tapettava joka kymmenes mies. Siten tapettiin heti noin 123 työläistä mutta sen jälkeen tapettiin vielä pitkän aikaa päivittäin 15 henkeä. Täten tuli tuon 80 kiväärin käyttämisen tähden tapettua ainakin 450 työläistä. Sen lisäksi oli vielä suuri joukko vankileireille lähetettyjä työläisiä, joilla usealla oli valmis tappotuomio mukanaan ja jotka siis tulivat toisella paikkakunnalla tapettua. Erään varkauden taistelun jälkeen Leppävirran pitäjässä vangitun toveri Mustosen tuomiota koskevista valtiorikosoikeuden asiakirjoista löytyi esimerkiksi sellainen 14 nimeä käsittävä tappolista. Sillä aikaa siis kuin Etelä-Suomen työläiset ponnistelivat päästäkseen aseettomia tovereitansa auttamaan, sillä aikaa täyttyi lahtarien rintaman selkäpuoli telotettujen työläisten haudoista ja vankileireistä. Suurempia vankileirejä muodostui jo helmikuun aikana ainakin Kuopioon, Mikkeliin, Seinäjoelle, Vaasaan, Kokkolaan, Närpiön ja Ouluun. Sen lisäksi olivat maalla miltei kaikki työväentalot ja kansakoulut vankiloina. Kokkolan ja Vaasan leireillä lienee ollut jo siihen aikaan noin tuhat vankia. Viimeksi mainittuun tuotiin muun muassa Sortavalasta jo mainitut 300 vankia. Kuopion leirillä oli myös useita satoja vankeja, joista osa siirrettiin myöhemmin Iisalmen ylivieskan radalle työhön. Tämä kaikki oli kuitenkin vain alkua kaikelle sille, mitä oli tuleva Etelä-Suomenkin jouduttua takaisin porvariston vallan alaiseksi. Omia veritekojaan lieventääkseen on Suomen porvaristo kautta vuosien koettanut hyvin mahtipontisesti puhua punaisesta terrorista. Tosiasiassa eivät he kuitenkaan ole saaneet uhriensa lukua nousemaan tuhatta korkeammaksi. Kun ottaa huomioon kolme kuukautta kestäneen taistelun verrattain pitkällä rintamalla, niin voi jo siitä päätellä, että tuo luku käsittää pääasiassa rintamalla kaatuneet lahtarit. Eikö sitten ollut olemassa minkäänlaista punaista terroria? Siihen on epäilemättä vastattava, että jotakin alkua tähän oli olemassa. Punaisten puolellakin tapahtui erinäisiä terroristisia tekoja, mutta mitään järjestettyä, johdonmukaista ja laajempaa punaista terroria ei ollut tähän saakka ei vielä mikään vallankumous ole tullut toimeen ilman terroria. Suomen työläisarmeijakaan ei voinut välttää sitä, että sen täytyi kohdella vallankumouksellisella ankaruudella erinäisiä rintamalinjoilla tavattuja lahtarien vakoilijoita ja vehkeilijöitä. Mutta punaisten rintaman takana saivat lahtarit jotenkin rauhassa vehkeillä. Suomen vallankumouksen johto toisti siinä jo Parisin kommunin tekemän virheen. Se oli liian helläkourainen rintaman takana olevia vihollisia kohtaan. Ikään kuin tätä ivatakseen ovat porvarit sittemmin esittäneet muun muassa kuvan helsinkiläisestä naisesta, joka kulettaa kuularuiskunauhoja lahtariarmeijalle. Kuvassa muodostavat kuularuiskunauhat hänellä miltei koko päällystäkin alaisen puvun osan. Useita lahtareita kyllä vangittiin vastavallankumouksellisesta vehkeilystä itse teossa mutta vallankumousoikeudet vapauttivat ne tavallisesti tai tuomitsivat heidät vain mitättömiin sakkoihin ja päästivät syytetyt jälleen vehkeilemään. Tällainen aiheutti luonnollisesti tyytymättömyyttä vallankumouksellisissa työläisissä, jotka siitä syystä väliin ottivat oikeuden omiin käsiinsä niin oikeutettu kuin ratkaisu useimmin olikin, on nyt, erikoisesti Venäjän vallankumouksen kokemusten jälkeen, selvää, että vallankumouksellisen lain ankarutta voi menestyksellä käyttää vain erikoinen elin, jolla on pätevä poliittinen johto. Muutoin tulee rankaisu epätasaiseksi, kohtaa vähemmän arvoisia, kun suuremmat syylliset sen sijaan pääsevät helpommalla. Sen lisäksi heikontaa omavaltainen terrori vallankumouksellista kuria omien joukkojen keskuudessa. Väärän humanisuuden ja sentimentaalisuuden vallassa ollen emme ymmärtäneet, miten välttämätöntä olisi ollut sovelluttaa ankara ja johdonmukainen kuri aina terroriin saakka, myöskin rintaman takana vehkeileviin lahtareihin nähden. Ainoastaan sen kautta on mahdollisuus supistaa verenvuodatuskin mahdollisimman vähiin. Sotavankien kohtelu punaisten taholta oli aivan päinvastaista kuin lahtarien kun kirkkonummen kapinaalisten antauduttua yli 600 lahtaria joutui vangiksi, niin ei hiuskarvaakaan heidän päässään loukattu. Ja kuitenkin olivat useimmat heistä aikaisemmin pyhillä valoilla vakuuttaneet, etteivät taistele työläisvaltaa vastaan, mutta sitten kuitenkin luikkineet lahtariarmeijaan. Mikä ero siis heidän ja rehellisesti taisteleiden varkauden työläisten välillä? Yhtä hellävarojen kohdeltiin Viipurissa, jo puolittain piiritetyssä kaupungissa kapinaan nousseita suojeluskuntalaisia. Jokainen heistäkin säilytti henkensä. Erästä lajia terroria vallankumousarmeijan omalla tunnolla kuitenkin on. Se valvoi nimittäin erittäin ankarasti sitä, etteivät mitkään hämärät voimat saaneet käyttää vallankumoustilannetta yksityiseksi hyödykseen. Niinpä, kun punaisen armeijan ollessa jo perääntymismatkalla saatiin tietää, että muuan ammattivarkaista kokoonpantu erään Mikkolan johtama autoilla kulkeva joukko keräsi arvoesineitä muka vallankumousarmeijan nimessä, niin ryhdyttiin sen johdosta heti päättäviin toimenpiteisiin. Noin 20 henkeä käsittävästä koplasta ainoastaan yksi jätettiin ampumatta. Toinen terrori Etelä-Suomessa. Punaisten jalomielisyys ja voitettuja kohtaan ei vähäkään estänyt lahtareita taas Tampereen valloituksen jälkeen ampumasta joka kymmenettä miestä suunnattomasta vankijoukosta. Tällainen umpimähkäinen vankien tappaminen jatkui sitten kautta koko Etelä-Suomen, sikäli kuin se joutui porvariston armeijan valtaan. Niin tapahtui myös Lahdessa, Viipurissa, Kouvolassa ja Kotkassa. Yksi lahtariarmeijan raaimpia ja kurjimpia tekoja on se, että saksalaiset joukot teloittivat Lahden edustalla kuularuiskuilla 150 naissotilasta. Nämä olivat urhoollisella ja uhrautuvalla hyökkäyksellään Lahtea vastaan vetäneet lahtarien raivon päällensä. Suomen sotajoukkojen nykyinen ylipäällikkö kenraali Sihvo on myös kerran sanonut, ettei hän elämässään niin mitään kadu kuin sitä, ettei hän sittenkin tapattanut niitä 400 vankia Viipurin edustalla, jotka hänellä olisi ollut tilaisuus tapattaa ja jotka hän oli aikonut vielä tappaa. Ennen tappamista joutuivat vangit usein mitä petomaisimman rääkkäyksen alaiseksi. Varsin pöyristyttäviä ovat kertomukset tapettavaksi määrättyjen naisvankien kohtelusta. Eversti Malmin Vienan Karjalaan tekemältä retkeltä kerrotaan, miten lahtarit muun muassa erään kerran tappoivat muutaman karjalaisista kokoonpannun joukkueen kokonaan. Ennen tappamista oli eräältä täpetuilta kuitenkin käännetty silmä poskelle ja eräältä oli leikattu kieli elävänä sekä naulattu kielenpää vieressä olevaan puuhun. Tällaista tapahtui kotimaassakin paljon. Sukupuolielimet ja muut ruumiin heikommat osat olivat aina erityisen pahoinpitelyn esineinä. Yhtenä kidutuksen muotona oli se, että vankien itsensä täytyi kaivaa hautansa, tai että toisten vankien täytyi katsella vieressä, kun tovereita tapettiin. Ilman tutkintoja ja tuomioita toimitettuja murhia jatkui sitten koko touko ja kesäkuun ajan. Yksityisten suojeluskuntalaisten sanelun mukaan kirjoitettiin täpettävien listaan nimiä aivan mielinmäärin. Työnantajat tapattivat epämieluisia työmiehiään, kartanonomistajat torppareita, joiden maita mielivät monet suojeluskuntalaiset tapattivat yksityisiä vihamiehiänsä. Erityiset teloituskomppaniat toimivat jatkuvasti. Kun Kymin tehtaalla kysyttiin tapettavien listan allekirjoittaneelta Everstiltä, minkälaisten syiden nojalla esimerkiksi se ja se henkilö on tapettu, niin vastasi tuo sotaherra vain hyvin rauhallisesti, mutta samalla niin kuvaavasti, en minä tiedä, mutta P. eräs paikallinen pikkupomo sanoi, että hän on vaarallinen mies. Sittemmin kävi selville, että mainittu pikkupomo oli tehnyt ilmiantonsa kokonaan persoonallisten riitaisuuksien tähden. Varsinkin siellä, missä edellisenä kesänä oli ollut maatyöväen lakkoja, siellä raivosivat suurtilalliset erityisen murhahimoisina. Siten tapettiin Mouhijärven pitäjässä ainakin 140 henkeä. Suodenniemellä 20, pienessä sammatin kappelissa 35. Vihdissä ainakin 80. Näissä kaikissa paikoissa oli 1917 kesällä ollut suuria maatyöläisten lakkoja. Kaupungit eivät suinkaan antaneet missään suhteessa perään näille kartanonherrojen järjestämille teurastuksille. Lappeenrannassa tapettiin ainakin 310 ja Hämeenlinnassa noin 200 työläistä. Ei ikä eikä sukupuoli tullut siinä kysymykseen tiedetään ammutuksi 12-vuotisia poikia ja 70-vuotisia ukkoja. Tappamisissa oli usein niin kiire, ettei joudettu aina odottamaan edes niin kauan kuin uhri olisi kuollut. Hautaamassa olevat toverit kertovat, miten haudan peittäminen täytyy joskus keskeyttää sen tähden, että upseeri pääsi antamaan armonlaukauksia itsepäisesti haudasta käsiänsä kurottavalle uhrille. Myöhempinä vuosina on useiden selvästi yksityiskostosta tai ryöstöhalusta tehtyjen murhien johdosta nostettu syytteitä niiden tekijöitä vastaan. Siten kulki muun muassa muuan, kapteeni, Husso-oikeudesta oikeuteen useamman sellaisen murhan johdosta. Samoin monta muuta. Mutta aina ovat he loppujen lopuksi tulleet vapautetuksi tai päästetty karkaamaan niin kuin Sippola. Teurastukset olivat niin perinpohjaisia, että joitakin niihin aikaisemmin yllyttäjinä toimineita porvareitakin rupesi jo hirvittämään. Senaattori Vrede vaati jo 25. päivänä toukokuuta eduskunnassa, että tällainen poikkeuksellinen lainkäyttö on lopetettava, jos Suomesta halutaan uudelleen tehdä oikeusvaltio. Englantilainen sanomalehti Times oli jo aikaisemmin kirjoittanut, että Suomen porvaristo on näillä teurastuksillaan osoittanut kuuluvansa enemmän itään kuin länteen. Mainittuna päivänä väitti senaattori Setälä, että senaatti olisi jo antanut määräyksen, jossa sotilashallintoa kehoitetaan kiireellisesti lopettamaan ne rangaistusmuodot, jotka nyt ovat käytännössä. Mutta tosiasia on, että teurastukset jatkuivat vielä yleisesti tämän jälkeenkin. Viipurin vankileirillä kerrotaan esimerkiksi sen jälkeen ammutun vielä noin 600 vankia. Yhtenä teurastuskomppanian komentajana toimi muun muassa sittemmin Tammisaaren pakkotyölaitoksen apulaisjohtajana kunnostautunut lakitieteiden ylioppilas Konttinen. Erityisenä tappamisen muotona esiintyi niin sanotulle kotipaikalle vieminen. Vankileirille ilmestyi jonkun pitäjän suojeluskunnan osasto nimilistan kanssa, vaatien saada ne ja ne vangit kotipaikalle vietäväksi. Toisinaan huudettiin vain kaikki määrätyn paikkakunnan miehet kasaan muka samaa tarkoitusta varten miltei säännöllisesti merkitsi tämä sitä, että koko vankijoukko tapettiin matkalla, hyvin usein jo aivan vankileirin vieressä. Niin huudettiin esimerkiksi Tampereen leirillä kerran kaikki kolhosta kotoisin olevat kotiin vietäväksi. 20 ilmoittautuneesta tapettiin kaikki, yhtä lukuun ottamatta, joka pääsi karkaamaan. Vuoden 1927 toukokuun seitsemäspäivänä päivänä kertoo työväenjärjestöjen tiedonantaja muun muassa erään sellaisen tapauksen Mäntyharjun pitäjästä, jolloin torppari Evert Savolainen tuli murhattua myös mukakotimatkalla. Tappajat väittävät nyt, että heillä oli asianomaiset valtuudet tähän tekoonsa. Entistä kansanedustaja A. Harjulaa yrittivät Vaasan suojeluskuntalaiset monta kertaa saada ulos Vaasan läänin vankilasta murhatakseen hänet. Läinin vankilan johtaja ei kuitenkaan katsonut voivansa enää tähän konnan työhön suostua. Työläisarmeijan tappion jälkeen vangitsivat lahtarit kaikki sekä aseelliset että aseettomat työläiset, joita he vähänkin epäilivät myötätuntoisuudesta punaisia kohtaan. 12-vuotisia lapsia ja 80-vuotisia ukkojakin koottiin leireille. Vankimäärän suurimmillaan ollessa nousi se ainakin 90 000 henkeen, noin 3 prosenttia Suomen kansasta. Tästä oli melko suuri osa naisia. Yksistään Hennalan kasarmilla Lahdessa sanotaan olleen tuhat naista, niistä 86 prosenttia 15 ja 20 vuoden välillä. Vankien lukua pienensivät jo kerrotut teurastukset joka päivä. Tilan ja ravinnon puutteen tähden täytyy myös jo alustavien kuulustelujen jälkeen päästää vapaalle jalalle noin 15 000 työläistä vähemmän vaarallisina asiallisesti kaikkea näennäistäkin syytä vailla. Mutta kun metsässä piileskeleitä vangittiin vielä kaiken kesää, niin oli vankien luku kesäkuun 26. päivänä 1918 vielä 73 915 henkeä. Aluksi oli tämä vankimäärä ollut sijoitettuna 61 eri vankileirille eri puolilla maata. Mutta mainittuna ajankohtana oli se koottu jo 19 keskitysleirille. Niissä oli vankeja, Helsingissä 13 173, Hämeenlinnassa 9 Lahdessa, Henala, 9 826, Tammisaaressa 8 560, Riihimäessä 8 306. Tampereella 7693, Viipurissa 5924, Kuopiossa 2614, Turussa 2449, Lappeenrannassa 1879, Oulussa 881, Vaasassa 859. Sortavalassa 700, Mikkelissä 607, Toijalassa 166, Raahessa 112, Savonlinnassa 107, Artjärvellä 67, Seinäjoella 54. Tämän lisäksi oli vielä useita pienempiä sijoituspaikkoja, mutta olivat niihin sijoitetut vangit näiden keskusleirien kirjoissa ja siis niissä oleviksi mainitut. Kolmas rääkkäykset ja tuomiot valtiorikosoikeudessa pahoinpitelyt ja rääkkäykset olivat vankileireillä aivan yleisiä. Tammisaaren vankileirillä teljettiin esimerkiksi toukokuussa 1918 toistakymmentä vankia miehen rinnan korkeudelta vettä olevaan kellariin. Täällä saivat he olla kymmenkunta päivää aivan ilman ruokaa, jolla ajalla toisia jo kuolikin. Samoin teljettiin päävahdin selliin numero 13 kerran neljä vankia ilman ruokaa, joten he kuolivat sinne nälkään kun muutamat vangit olivat vuonna 1919 hautaamassa yksinäisessä sellissä kuollutta toveri Susilahtea ja avasivat arkun kannen, niin kohtasi heitä kauhea näky. Susilahden niskat olivat käännetty kokonaan nurin, niin että kasvot olivat taaksepäin. Kuka tämän oli tehnyt, ei ole vielä tähän päivään mennessä tullut täydellisesti selvitettyä. Hämeeninnan vankileirillä vietiin muuan toveri jalava vankitovereille tuntemattomasta syystä päävahtiin. Jonkun päivän päästä joutuivat toverit kantamaan jalavan ruumista ruumishuoneelle, jolloin tapasivat paksun sinkkivarpin hänen kaulansa ympärille kiedottuna sekä koko ruumiin mäsäksi hakattuna. Erityisen kuuluisaksi tuli nimismies Robert vankileireillä toimittamistaan rääkkäyksistä. Siinä tarkoituksessa hän kulki leiriltä leirille. Sinkkivarppi oli vaatimattomampia hänen ja apuriensa käyttämistä rääkkäysvälineistä. Rääkkäyksen jälkeen olivat uhrit vuorokausimääriä tajuttomana tai suorastaan kuolivat siihen. Aivan yleistä oli myös jäsenten ruhjominen tai sijoiltaan vääntäminen. Mutta ilman sitäkin ei kukaan rääkätyistä ole sen jälkeen tervettä päivää nähnyt. Erityisesti Suomenlinnan, Hämeenlinnan ja Tampereen vankileireillä olivat rääkkäykset erittäin kauheita. Tampereen vankileirillä, jossa Trobergin apulaisena ja hänen työnsä jatkajana esiintyy jääkärilutnantti Tamminen, tapahtui räkkäyksiä joka päivä aina marraskuun puoliväliin saakka. Senkään jälkeen eivät ne kyllä mitään harvinaisia olleet. Naisetkaan eivät tältä säästyneet. Sen ohessa oli varsinkin Hämeenlinnan leirillä naisten väkivaltainen raiskaaminen hyvin yleistä. Robertin maine tuli lopulta niin tunnetuksi petomaisena rääkkäjänä, että hallitus oli vuonna 1919 pakoitettu siirtämään hänet toiseen toimeen. Mutta vielä tänäkin päivänä ovat rääkkäykset aivan jokapäiväisiä Suomen ohranassa. Rääkkäykset tapahtuivat enimmäkseen niin sanottujen alustavien kuulustelujen yhteydessä. Suomalainen rikoslaki määrää sellaisessa tapauksessa rääkkäjälle neljän vuoden kuritushuonerannaistuksen. Siitä huolimatta tapahtui se aivan julkisesti. Vangit tahdottiin saada hyväksymään suojeluskuntien esikuntien ja yksityisten suojeluskuntalaisten sepittämät valheelliset ja kokonaan päättömät raportit. Kuvaavaa näiden raporttien laadulle on se, että nykyään vaan aniharva niiden allekirjoittajista julkeaa tunnustaa raportteja omikseen. Miltei joka ainoa niistä päättyi toivomukseen, ettei asianomaista henkilöä enää tarvittaisi nähdä kotipaikallansa tai oli se varustettu mustalla ristillä, joka merkitsi samaa. Ja kuitenkin nämä samaiset raportit olivat tavallisesti ainoat valtiorikosoikeuden tuomion perusteena käytetyt todistuskappaleet. Minkäänlainen puolustusten ja vastatodistusten esittäminen ei tullut kysymykseenkään silloin, kun suojeluskunnan esikunta oli raportin antanut. Useissa tapauksissa olivat vangit tuomioistuimen eteen joutuessaan vielä niin sairaita, että heidät täytyi viedä sinne paareilla, jolloin eivät he luonnollisesti jaksaneet ollenkaan seurata asian käsittelyä. Suuresta vangittujen joukosta nostettiin syyte valtiorikosoikeuksissa 75 575 henkeä vastaan. Näistä katsottiin syyllisiksi 67 788 henkeä eli yli 89 prosenttia. Riihimäellä, Hämeenlinnassa ja Tammisaaressa oli vapautettujen luku suhteellisesti pienin. Huomiota herättää erityisesti se, että Lahtarien hallussa olleilla alueella toimineet valtiorikosoikeudetkin ovat löytäneet syylliseksi havaittuja ihmeellisen paljon. Oulussa tuomittiin 785 miestä ja 4 naista, vain 139 syytteessä ollutta vapautettiin. Mikkelissä tuomittiin 651 yhteen miestä ja 20 naista ja 217 vapautettiin. Vaasassa 490 miestä ja 3 naista ja 230 vapautettiin. Kuopiossa tuomittiin 2066 miestä ja 4 naista ja 189 vapautettiin. Virallisen tilaston mukaan oli tuomituista neljästä poikaa alle 15 vuoden ja 962 miestä ja 138 naista vain 15 vuotta täyttäneitä. Yleensä oli tuomituista 28,6 prosentti alle 21 vuoden. Näkyy siis, että porvariston viha kohdistui erityisen voimakkaasti nuorisoon. Suhteellisesti suurin oli 25-29 ikävuoden välillä olevien tuomittujen luku. Mutta vanhojakaan ei suinkaan säästetty. 50-59 vuoden välillä olevia tuomittiin 2274 henkeä 60-69 vuoden välillä olevia 389 miestä ja 26 naista 70 vuoden ja siitä yli oleviakin tuomittiin 40 yhteen miestä ja kolmeen naista. Kuolemaankin tuomittiin 160 vuotias. Nämä numerot osoittavat, paitsi sitä, miten paljon porvaristo pelkäsi lapsia ja jo haudan partaalla olevia vanhuksiakin, myöskin sen, että Suomen työläisten taistelu oli yhteinen sen kaikille ikäluokille. Kaupunkilaisia oli tuomituista 27,6 prosentti, maaseutulaisia 72,4 prosentti. Edellisistä oli naisia 6,6 prosentti ja jälkimmäisistä 5,6 prosentti. Yhteiskunnallisen asemansa puolesta kuuluivat tuomitut lännen vähemmistökansallisuuksien yliopiston oppilaiden tekemän jaottelun mukaan maaseudun puoliproletaareihin, pikkutilallisiin ynnä muihin 12,23 prosentti, palkkatyöläisiin 80,84 prosentti, intelligentteihin, pikkuporvaristoon ynnä muut 6,93 prosentti. Katso tuomioiden jakaantumista suuruuden mukaan kirjoituksesta oikeuslaitos luokkakoston välikappaleena. Valtiorikosoikeuksien toimintaa käsittelevä virallinen tilasto ei mainitse mitään niistä tuomioista, joita antoivat muun muassa rautatiellä toimineet erityiset tuomioistuimet. Niissä tuomittujen henkilöiden lukukin nousee useihin satoihin. Sen lisäksi on valtiorikosoikeuksien lakkauttamisen jälkeen tuomittu vielä toista sataa henkeä säännöllisissä oikeuksissa. Vielä tänäkin vuonna on niissä nostettu useita syytteitä vuoden 1918 tapausten johdosta. Kun virallinen tilasto arvioi kuolemantuomion 27 ja elinkautisen tuomion 18 vuodeksi, niin laskee se tuomitun yhteensä 292,331 vuotta kuritushuonetta, eli keskimäärin 4 vuotta 24. päivää jokaista tuomittua henkeä kohden. Valtiorikosoikeuksien tuomitsemista kuolemantuomioista vantiin vielä täytäntöön ainakin 150. Niistä 72 Suomeninnassa, 31 Lahdessa, Viipurissa 12 ja Tammisaaressa noin 20. Neljäs armahdukset ja niiden toimeenpano. Sen suuren vankimäärän elättämisen ja säilyttämisen, jonka Suomen porvaristo oli voittonsa jälkeen koonnut vankileireille, täytyi se itsensäkin pian myöntää mahdottomaksi. Osittain ammattitaitoisen työväen suuren puutteen tähden oli se jo alustavien kuulustelujen jälkeen täytynyt laskea 15 000 työläistä vapaalle jalalle odottamaan tuomiotaan. Samasta syystä täytyy porvarillisen hallituksen järjestää myöskin niin, että yleensä kolme vuotta tai siitä alle olevat tuomiot olivat ehdonalaisia. Mutta toisestakin syystä oli sen pyrittävä vähentämään poliittisten vankien lukua mahdollisimman pian. Suomi tarvitsi viljan ja muiden elintarpeiden tuontia varten ehdottomasti ulkomaista luottoa. Useampien kymmenien tuhansien työläisten vankileireillä kiusaaminen ei taas suinkaan ollut omiansa helpottamaan luotonsaantimahdollisuuksia. Päinvastoin oli sen luvun nopea vähentäminen yksi ehto ulkolaisten rahamiesten luottamuksen herättämiseksi. Tämän takia täytyi porvariston jo lokakuun 30. päivä 1918 järjestää armahdus kuusi vuodeksi ja siitä alle tuomituille. Siten pääsi jouluun 1918 mennessä noin 10 000 vankia vapaaksi. Samanlaisia hallituksen antamia armahduksia annettiin vielä 7. päivä joulukuuta 1918, vapautui 6519 vankia ja 19. päivä kesäkuuta 1919 vapautui 2667. 7. päivä joulukuuta 1918 annetun asetuksen mukaan alenivat kaikki yli kuusi vuotta olevat tuomiot elinkautiset 12 vuoteen ja kuolemantuomiot muuttuivat elinkautisiksi. Näin jäljelle jääneestä tuomiosta oli vapausrangaistuksena kärsittävä puolet ja loppu ehdonalaisena. Kuolemantuomittujen täytyi istua kahdeksan vuotta ja olla sen jälkeen 12 vuotta ehdonalaisena eduskunta antoi ensimmäisen armahduslakinsa kolmantena kymmenentenä päivänä tammikuuta 1920. Kirjassaan suomalaisesta legionasta Muurmannilla väittää muuan O. V. Itkonen, että tämän armahduksen olisi aiheuttanut legionalaisten kotiintulo ja että se olisi vapauttanut 30 000 työläistä. Mitä jälkimmäiseen tietoon tulee, niin on se pötyä. Virallisen tilaston mukaan vapautti tämä laki välittömästi vain 2410 henkeä. Sen kautta, että edellisenä vuonna annetun armahdusasetuksen käytäntöönpanoa täydyttiin myös samalla tarkistaa, vapautui tosin vielä 584 henkeä. Toistakin osaa itkosen tiedosta saattaa ainakin sellaisenaan epäillä. Pikemminkin on siihen ratkaisevammin vaikuttanut vuoden 1919 ja 1920 vaihteessa huomattavissa ollut työväenliikkeen voimistuminen yhdessä yhä lisääntyneen ulkomaisten lainojen tarpeen kanssa. Suomen ja Venäjän välillä tehdyn rauhansopimuksen nojalla annetun armahduksen johdosta, jolloin maanpetossyytteet raukesivat, vapautui myös 1921 alkupuolella joku määrä työläisiä varsinkin tämän lain määräysten noudattamisessa, käyttivät porvarilliset virkamiehet mitä kierointa menettelyä. Nämä armahdukset eivät suinkaan olleet mieluisia porvaristolle. Sen tähden oli niiden täytäntöönpano aina mitä mielivaltaisin. Kuvaavimpana tässä suhteessa on se täytäntöönpanoasetus, jonka hallitus antoi eduskunnan 30. päivä tammikuuta 1920 antaman armahduslain johdosta. Se muutti lain kokonaan toiseksi. Vuonna 1921 oli porvarillinen hallitus pakoitettu itsekin myöntämään, että lakia ei oltu edes tämän täytäntöönpanoasetuksen puitteissa sovitettu noin 200 sellaiseen vankiin, jotka olisivat sen mukaan pitäneet päästä vapaaksi. Aivan samalla tavalla oli virallisen tilaston mukaan 19. päivänä kesäkuuta 1919 annettu asetus jätetty sovelluttamatta 584 henkeen. Maanpetossyytteiden raukeamisen johdosta muuttuvien tuomioiden käsittely tapahtui aivan samassa hengessä. Tapahtuipa niinkin, että presidentti, jonka piti viime kädessä päättää tämän lain sovelluttamisesta, alensi sen nojalla Rovaniemeltä kotoisin olevan Aksel Kauppisen tuomion, mutta oikeuskansleri määräsi sen koroitettavaksi jälleen entiseen määräänsä. Monessa aivan selvässäkin tapauksessa kieltäydyttiin sitä noudattamasta, kuten erään toveri Lovenin suhteen. Hän oli tuomittu ainoastaan valtio- ja maanpetoksesta kuolemaan. Kun jälkimäinen raukesi, olisi korkein mahdollinen tuomio annettujen armahdusten jälkeen ollut vain 12 vuotta, josta olisi pitänyt päästä vapaaksi jo viimeistään 1924 syksyllä. Mutta Loven istui Tammisaaressa aina 1927 toukokuun puoliväliin saakka. Myöhemmissä armahduslaissa asetettiin jo alunpitäen eräs osa luokkasodan vankeja poikkeusasemaan. Porvariston virkakoneisto selitti nimittäin kaikki varsinaiset vallankumoustoiminnassa suoritetut konkreettiset teot, kuten vangitsemiset, kotietsinnät, takavarikot, vastustajain ampumiset rintamalla tai sen takana yksityisrikoksiksi. Näyttää siltä niin kuin porvaristokaan ei olisi alusta alkaen ollut tässä asiassa niin taantumuksellinen kuin se sittenmin oli. Joulukuun 7. päivä 1918 annetussa armahdusasetuksessa vapautetaan syytteestä muun muassa yksityistä omaisuutta vastaan tehdyt rikokset, samoin kotietsinnät ja rikokset toisen vapautta vastaan. Mutta sitä ennen näistä annetut tuomiot olivat kuitenkin nimenomaan suljetut pois useista myöhemmistä armahdusasetuksista. Tässä tulkinnassa on sosiaalidemokraattisen puolueen johdolla myöskin hyvin huomattava osansa. Lehdissään ja ulkomailla ja eduskunnassa pitämissään puheissa korostivat he aina sitä seikkaa, että osa vankilassa olevista vallankumoustaisteluun osa-ottaneista työläisistä on yksityisrikollisia. Luonnollisesti eivät he silloin eduskunnassa ja sen valiokunnissaakaan vaatineet näiden vapauttamista. Tämä sosiaalidemokraattien kanta tuli erityisen selvästi näkyviin niin sanottujen poliittisten vankien oikeuksia koskevan lain yhteydessä. Yksinpä Oskari Tokoin Muurmannilla värkkäämässä isänmaallisen korkealentoisessa ohjelmassakin vaadittiin armahdusta vain niille, jotka eivät ole tehneet itseänsä syypääksi yksityisiin rikoksiin. Mutta Tokoillekaan ei voinut enää tätä ohjelmaa laatiessaan olla tuntematonta, minkälaiset vallankumoukselliset teot lahtariporvaristo selitti kriminaalirikoksiksi. Miten suurta osaa vallankumoussotureista tämä ruokottomuus kohtasi, osoittaa se, että vuonna 1922 keväällä oli Tammisaaressa niin sanottuja puopoliittisia vankeja vielä noin 600 kappaletta. Yleensä joutui punaisen kaartin aktiivisin osa tähän poikkeukselliseen asemaan. Sosiaalidemokraattinen puolue oli aina kaikissa vaaleissa ilmoittanut ajavansa poliittisten vankien vapauttamista. Mutta mitään todellista tointa ja harrastusta ei heiltä silti ole koskaan riittänyt tämän kysymyksen hyväksi. Monta sellaista tilaisuutta, jolloin päättävällä esiintymisellä olisi voitu saada asiaa huomattava askel eteenpäin, jätettiin käyttämättä. Varsinkin sosiaalidemokraattien ja edistysmielisten parlamentaarisen blokin aikana vuosina 1919-2022 -19 välttivät he tässä asiassa kaikkea päättävää esiintymistä. Sosiaalidemokraattien velvollisuuksiin tämän liiton aikana kuului myös työskentely ulkomailla sen hyväksi, että Suomelta poistuisi valkoisen terrorin maan maine. Tässä tarkoituksessa Väinö Tanner juuri piti Tukholmassa erään vallankumoukseen osaottaneita työläisiä häpäisevistä puheistaan. Vuoden 1921 viimeisinä päivinä julisti Väinö Tanner myös sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän nimessä, että he tulevat jarruttaan budjetin käsittelyä siksi kunnes porvaristo lupaa päästää poliittiset vangit vapaaksi. Tästä suurilla eleillä aletusta kamppailusta luovuttiin kuitenkin häpeällisesti jo muutaman tunnin keskustelun jälkeen. Viimeisen yleisen armahduksen jälkeen 21. päivä toukokuuta 1921 jäi vankilaan 900 kansalaissodasta tuomittua. 15. päivä lokakuuta 1923 oli heitä virallisten tietojen mukaan vielä 482. Vasta 1926 syksyllä pääsivät ensimmäiset kuolemaan tuomitut vapaaksi. Mutta vieläkin on heitä joko myöhemmin tuomittuina tai muuten mielivallan uhreina. Helsingin keskusvankilassa on noin 20 ja ehkä saman verran Tammisaaressa. Sosiaalidemokraattisen hallituksen esityksestä 1927 annettu armahdus ei vapauttanut ketään vankilassa olevista työläisistä. Sosiaalidemokraatit ovat puolustelleet itseänsä sillä, että kansalaissodan johdosta tuomittuja on siellä enää niin vähän. Mutta he vaikenevat siitä, että tämän tästä nostetaan vielä uusia syytteitä tuon ajan tapahtumista. Onpa tuomiot saaneet viimeisinä vuosina aivan uuden muodonkin. Kun valtiorikospykälien mukaan tuomittavat teot ovat johtajia ja kiihottajia, lukuun ottamatta, armahdettu, niin joutuvat nyt esimerkiksi rintamalla lahtarin ampuneet työläiset tuomituiksi kuin yksityisrikolliset. Luomionsakin he joutuvat kärsimään yksityisrikollisten joukossa. Määräys siitä, että kansalaissodan johdosta tuomittu voidaan päästää puolet rangaistusajasta kärsittyen ehdonalaiseen vapauteen, muodostui kostonhimoisten vankilaviranomaisten käsissä mitä tuhoisimmaksi aseeksi heidän valtaansa joutuneita työläisiä kohtaan. Kun ehdonalaiseen vapauteen päästäminen voi tapahtua vain vankilaviranomaisten ehdotuksesta, niin käyttivät he mitä laajinta mielivaltaa näitä ehdotuksia tehdessään. Moni vanki sai pitkät ajat yli määräajan odottaa sitä milloin olivat nuo jo mainitut yksityisrikokset tekosyynä milloin joku muu keksitty syy esteenä. Monet toverit joutuivat sen tähden istumaan noin kaksikin vuotta yli lain määräämän ajan. Toiselta puolen tekivät virkavaltaiset nimismiehet kaikkensa ehdonalaisen vapauden nauttimisen vaikeuttamiseksi. Ehdonalainen ei saa poistua paikkakunnalta ilman kruunun nimismiehen lupaa mutta sangen usein kävi niin, että nimismiehet kieltäytyivät antamasta passia toiselle paikkakunnalle työnhakuun lähtevälle ehdonalaiselle työläiselle. Jos taas lähti omalla luvallaan, niin joutui palvelemaan ehdonalaistaan vankilaan. Huhtikuussa 1927 pääsi Tammisaaren pakkotyölaitokselta vapaaksi Säkkijärveltä kotoisin oleva näppiniminen mies, joka oli tällä tavalla joutunut viiden vuoden tuomiosta kolmessa osassa kärsimään jokaisen päivän. Kuitenkin piti viisivuotisten vapautua jo 30. päivä lokakuuta 1918 annetun asetuksen mukaan. Ja kansalaisluottamuksenakin heidän olisi pitänyt saada jo 1921. Kun nimismies oli kieltäytynyt antamasta hänelle lupaa lähteä työnhakuun, eikä kotipaikkakunnalla kuitenkaan ollut sitä saatavissa, oli hän lähtenyt ilman lupaa mutta siitä oli ollut seurauksena, että hänet oli aina jonkun kuukauden päästä kärrätty Tammisaareen. Kerran oli hän tuotu Tammisaareen takaisin, vaikka oli saanut nimismieheltä luvankin lähteä työnhakuun. Pisin vapausaika hänellä oli ollut kahdeksan kuukautta. Kärsimänsä tappion jälkeen on Suomen työväenluokka jälleen koonnut rivinsä ja seisoo tällä hetkellä taas tasavertaisena mahtina päälle hyökkäävää, voiton ja verenhimoista porvaristoa vastassa rikkaine kokemuksineen tulee kärsitty tappio muodostumaan vain ponnahduslaudaksi tuleviin voittoihin. Käydyn taistelun valossa käy kommunismin kirkas oppipäiväpäivältä päivältä yhä suuremmille työläisjoukoille selvemmäksi ja selvemmäksi. Kommunismin oppien valaisemana tulee Suomen työväenluokka ohjaamaan luokkataisteluansa suorinta tietä lopulliseen voittoon. Tässä kehityksessä tulevat kymmenien tuhansien työläisten vankilakokemukset keskusteluineen ja elämyksineen olemaan yhtenä merkittävänä tekijänä. Siten eivät vankilassa vietetyt vuodet ja siellä kärsityt vaikeudetkaan ole olleet kokonaan turhia. Moskovassa kesäkuulla 1927. J.A. Lehtosaari. Luku Tampereen vankileiri. Tampereen valtauksessa joutui tuhansia punakaartilaisia, heidän vaimojaan ja lapsiaan valkoisten vangiksi. Valtauksen jälkeiset päivät kuluivat hirveän jännityksen vallassa valkoisten rahatessa joukottain punakaartilaisia telotuspaikoille. Viimein muuttui jännitys kidutukseksi vankileirillä. Keväällä lienee vankien lukumäärä ollut 7700. Helsingin ruotsinkielisten porvarien äänen kannattaja Vladet kertoo, että elokuun ensimmäisenä päivänä 1918 oli Tampereen vankileirillä olevien vankien lukumäärä vielä 4035. Ei voida sanoa, että olot Tampereen vankileirillä olisivat olleet rahtuakaan paremmat kuin muillakaan leireillä. Asuntona Tampereen, Punikeilla, oli ensimmäisten tilapäisten sijoituspaikkojen jälkeen laudoista kokoon parakit, joihin kuhunkin mahtui 500–600 vankia. Varsinkin syksyllä olivat parakit kylmät ja vetoiset. Ikkunat ja ovet olivat hatarat, puita oli vähän käytettävissä ja uunit olivat kelvottomat. Makuusioina olivat pitkät kaksikerroksiset laverit. Mitään patjoja tai peitteitä ei ollut. Yön aikaan olivat laverit niin täynnä miehiä, että he joutuivat nukkumaan kuin sillit tynnyrissä. Sähköjohdot olivat rikki, eikä niitä laitettu kuntoon. Valoa ei pimeän tullen saanut. Lattiat ja laverit olivat likaiset. Ilma oli pahaita löyhkäävää. Miesten vaatteet, alusvaatteetkin, saivat olla yllä viikko, jopa kuukausimääriäkin pesemättöminä. Sen vuoksi olivat ne syöpäläisten viihtyisiä metsästysmaita. Ruoka oli alusta lähtien kelvotonta. Alussa meni useita päiviä, ettei ruokaa näytettykään. Sekin ruoka, mikä sitten min annettiin, oli kurjaa, hapankaalista ja perunanvarsista keitettyä sakkaa, jossa särpimenä oli vanhaa laikalaa tai ilkeänmakuista rasvaa. Keitosta annettiin lähes litran annos kullekin rautapeltiseen pakkiin. Leipää eikä muutakaan todellista ruokaa ei saanut nähdäkseenkään kuukausimääriin. Heinäkuun puolivälissä saivat vangit luvan vastaanottaa ruokapaketteja ulkoapäin sukulaisilta ja tuttavilta. Mutta tämä oli nähtävästi liian suuri armonosoitus, sillä joulukuussa pakettien vastaanotto taas kiellettiin. Omaisien ei sallittu käydä leirillä vangituita tapaamassa. Sairaudet olivat yleiset. Keripukki, kuume, nälkäkouristukset ja tulirokko tekivät kamalaa jälkeä. Ylilääkäri Moberg sen paremmin kuin alilääkäritkään eivät katsoneet arvolleen sopivaksi käydä parakeissa katsomassa edes kuoleman tuskissa olevia avuttomia vankeja. Kun toiset vangit paareilla kantoivat tovereitaan ylilääkärin luo, suvaitsi hän tällaisellakin hetkellä signautella arvonimiä Punikki ynnä muita, selittäen, että nyt saatte töittenne edestä kärsiä. Ruumiinkantajat todistavat, että kevään ja kesän aikana kuoli 70 henkeä vuorokaudessa ja heinä- ja elokuun vaihteessa siunattiin parisataa ruumista. Saatujen tietojen mukaan kuoli kesäkuun 26 ja heinäkuun ensimmäinen päivän välisellä ajalla 77 henkeä eli 19 vuorokaudessa ja heinäkuun 16 ja 26. päivän välisenä aikana yli 200 henkeä. Vankileirioloja tutkimassa ollut tohtori T.A. Aulio antoi toukokuun 29. päivänä 1918 tutkimuksistaan raportin, jossa sanotaan muun muassa, näkemäni ja kuulemani perusteella kutsuttuna tänään taiston talon vankileirin numero kolme, katsoo allekirjoittanut velvollisuudekseen herra. Komendantin tietoon kaikessa lyhykäisyydessään saattaa seuraavaa. 1. Että hyvin suuri osa mainitun vankileirin vangeista, kaikkiaan noin 20 sairaustapausta, sairastivat joko vaikeata vatsatulehdusta tai keuhkopussin tulehdusta. 2. Että mainitut sairaustapaukset ovat katsottavat nälän ja vilun pääasiallisesti aiheuttamiksi. 3. Että vankien ravitsemistila yleensä on perin huono. Vankien hirvittävästä nälästä on lukuisia esimerkkejä. Tilanahtauden takia mainittakoon vain pari. Aikaisin keväällä oli vankilan syrjässä hevoshaaska, joka oli jo mätänemistilassa. Siitä huolimatta nälkiintyneet vangit kävivät keskenään täpellen siihen käsiksi ja söivät ahnaasti suuhunsa palat, jotka sattuivat irti saamaan. Kesäkuumalla kaadettiin joukko sillinhäntiä likaveden mukana haisevaan likakaivoon. Tämän huomattuaan syöksyi useita kymmeniä vankeja niitä hakemaan riidellen keskenään. Välin juossut vartija ei kyennyt estämään nälkäistä joukkoa etsimästä nälälleen tyydytystä likakaivosta. Kärsimyksistään vapautuneiden vankien hautaus oli vailla inhimillisyyden ja säädyllisyyden lakeja. Ruumiit kuljetettiin pitkillä kärryillä alastomina ladottuina parikymmentä päällekkäin. Ilman peittoa kuljetettiin kuormat suuren väkijoukon nähden hautausmaalle. Toiset vangit saivat luoda tovereidensa haudan umpeen. Myöhemmin haudattiin ruumiit jonkinlaisissa laatikoissa. Ruumiillista rangaistusta jaettiin viljalti. Onpa vankeja järjestysrikkomuksista tapettukin. Monina öinä kuului päävahdista, parakkin numero 18, tuskallisia avunhuutoja ja voihkinaa. Vankien henkistä tilaa ei kuitenkaan onnistuttu kokonaan masentamaan. Selvää on, että viikko- ja kuukausimääriä kestänyt kidutus ja tyhjien rauenneet toiveet vapaaksi pääsystä löivät leimansa, mutta sittenkin paloi useassa rinnassa taistelun tuli. Kun esimerkiksi Helsingissä alkoi ilmestyä noskelainen Suomen sosiaalidemokraatti niminen lehti, joka vähitellen yhä julkeammin alkoi polkea jalkoihin työväen aatteen jaloimpia oppeja, synnytti se Tampereen vangeissakin syvää suuttumusta tosin löysi se kannattajia heikoimmissa, jotka luulivat lehden esittämän rauhallisen suunnan johtavan siihen päämäärään, joka heiltä oli jäänyt saavuttamatta. Mutta voimakkaimmissa, varsinkin nuorissa, säilyi taisteluinto. Tämän tosiasian tunnustivat nekin, jotka luulivat sosiaalidemokratiassa löytävänsä pelastuksen. Eräskin sosiaalidemokraatin vetelöitetyistä artikkeleista tyydytystä löytänyt, väsähtänyt ja masentunut toveri kirjoitti suoraan, paljon on sellaisia, jotka tuskin sallivat puhuttavankaan rauhanaatteesta ja parlamentarismista, vaan tarkoittavat velan maksettavaksi korkoineen ja suoraan ilman välikäsiä sille, jolle velkaa ollaan. Luku, Tammisaaren kurjala. Vankileirialue. Tammisaaren vankileiri, joka on vieläkin osittain valtiollisten vankien säilytyspaikkana, on kasarmialue, käsittäen noin kilometrin pituisen ja 400-500 metriä leveän kaistaleen. Se sijaitsee loivan harjanteen rinteellä lähellä meren rantaa. Kesällä 1918 oli tästä alueesta noin kolme neljäsosaa vankileirinä. Kasarmirakennukset ovat alastomia ja ristiin rastiin kulkevat piikkilanka-aidat lisäävät kaameata ulkonäköä. Toukokuussa 1918 oli leirillä vain muutamia satoja vankeja, mutta toukokuun viimeisinä päivinä ja kesäkuussa tapahtui leirille oikea kansojen vaellus. Viikon kuluessa saapui noin 7000 miestä ja 800 naista. Kesäkuun 6 ja heinäkuun 31. päivän välisenä aikana vaihteli vankien lukumäärä 6027-8597. Sanomaton epäjärjestys pääsi vallalle. Tulijat saivat sijoittautua niin kuin parhaiten taisivat. Parin kolmen viikon ajan oli kaikki sekasin. Tuttavistaan ei saanut selvää muuten kuin sattumalta tai huutelemalla ja etsimällä päiväkaudet. Kesäkuun puolivälissä alkoi rekisteröinti alustavia kuulusteluja varten. Se oli vapaaehtoinen. Jos antoi nimensä, pääsi kuulusteltavien joukkoon, mutta jos halusi pysyä tuntemattomana, oli siihen tilaisuus elokuulle saakka, jolloin toimeenpantiin pakollinen rekisteröinti. Vankien kohtelu Kesällä huolehti vartioinnista Porin rykmentin sotilaat, sitä paitsi oli palkkaa nauttivia vartioita, niin sanottuja ei-miehiä. Pikkilankaitauksen sisällä saivat vangit liikkua vapaasti, mutta vapauksia min rajoitettiin. Alussa olivat vangit täydellisesti ei-miesten mielivaltaisen kohtelun uhreina. Pienistäkin järjestysrikkomuksista seurasi mitä ankarin rannaistus. Vartijain rautakeppi oli järjestyksen ohjesääntönä. Lyömäaseena käytettiin myös puukeppejä, pistimiä ynnä muuta. Revolveria käytettiin usein ja moni menetti henkensä aivan pikkuseikan takia. Naiset eivät jääneet kurinpidosta osattomiksi. Hakattiinpa heitä aivan tainnoksiin saakka. Elokuulla, jolloin terveitä työkuntoisia tutkintovankeja oli vähän, pakotettiin osittain sairaitakin vankeja ampumisen uhalla kaiken näköisiin töihin. Tilanahtaus oli huoneessa niin suuri, että lattian pinta-ala vankia kohden on vaihdellut 0,72,3,044 neliömetrin välillä ja kuutioala oli 2,9-11,2 kuutiometriä vankia kohden. Viimeksi mainittu määrä oli vain yhdessä kasarmissa. Luomitut eivät saaneet poistua huoneestaan edes välttämättömille tarpeilleen, vaan sitä varten oli olemassa yhteinen saavi. Itsestään on selvä miten saastaiseksi ilmahuoneessa tuli. Makuusuhteet olivat kelvottomat. Vangit saivat maata osaksi lattialla osaksi puulavitsoilla, joita oli kaksi, kolme tai neljä, jopa viisikin päällekkäin. Likaisuus oli kauhistuttava. Sitä edisti varsinkin kesällä vallinnut veden puute. Vankien tuli tuntikaupalla jonottaa veden joka kipeästi tarvittiin janon sammuttamiseen. Peseytymiseen ei vettä riittänyt. Aivan lähellä siinsi meri, mutta merenrantaan ei päästetty ennen kuin vasta myöhemmin. Suurta iloa ja vaihtelua tuotti sittenmin, kun pari kekseliästä vankia rakensi tukevista laatikoista kasarmin pihalle saunan. Kymmenkunta miestä pääsi yhdellä lämmittämisellä löylyyn. Ruoka. Tärkein keskustelun aihe vankien kesken oli ruoka. Sen ympärillä kiersivät vankien ajatukset aamusta iltaan ja illasta aamuun. Kesällä jaettiin ruoka ulkona kello 11 aamulla ja kello 4 iltapäivällä. Kuumuuden, pölyn ja usein sateiden vuoksi muodostui nälkäisten haamujen jonotus kiduttavaksi hetkeksi. Hirvittävän näköinen paikka oli suvanto, joka muodostui jakelupaikan alapuolelle. Nälän, liian ja väsymyksen tylsistyttämät miehet jäivät vaistomaisesti tuijottamaan ruoan jakelijoita ja ruokaa, jota pistettiin toisten vankien kuppeihin. Mitä oli vankien ruokalaadultaan? Kelvottomista jauhoista valmistettu leipä, jossa akanapitoisuus oli 22 prosenttia, ja kapakalakeitto, joukkomurha, joksi vangit sitä kutsuivat. Leipää pureksiessa menivät ikenet rikki ja hampaiden välit tulivat täyteen tikkuja. Vähätpä tuosta, jos tätäkin ravintoa olisi saanut kyllikseen. Vielä myöhemminkin, jolloin oloja jo ruvettiin vakiinnuttamaan, oli ruokakelvotonta ja ravintopitoisuudeltaan ala-arvoista. Kuolleisuus. Ei ole mikään ihme, että kuolema alkoi korjata leirillä suurta saalista. Koko maailman suureksi hämmästykseksi pääsi julkisuuteen professori Robert Tickerstentin vankileirielämää koskevat paljastukset. Hän esitti leirielämästä raportteja, jotka paljastivat koko skandaalin kaameassa alastomuudessaan. Professori Tikersteettiin raportin mukaan kuoli kesäkuun 6 ja heinäkuun ensimmäinen päivän välisenä aikana vankeja yhteensä 1,347. Tästä määrästä ainoastaan 337 eli 25 prosenttia sai tilaisuuden kuolla sairaalassa. Loput kuolivat odotushuoneiden penkeillä tai murjuissaan. Tuomari Hakkilan prokuraattorille jättämän kirjelmän mukaan kuoli Tammisaaren leirillä 10 viikon kuluessa 1777 vankia, joista 1450 heikkoudesta tai nälkään. Viikossa kuoli milloin 257, 260 tai 269 vankia. Professori Tikerstentin esittämän raportin mukaan oli kuolleisuus 1000 vankia kohden viikossa eri aikoina seuraava.

Heinäkuun 4-10, päivä 18.87 henkeä. Heinäkuun 11-17, päivä 26.76 henkeä. Heinäkuun 18-24, päivä 41.11 henkeä. Heinäkuun 25-31, päivä 42.33 henkeä. Elokuun 1-7. Päivä 41.43 henkeä. Elokuun 8-14. Päivä 40.27 henkeä. Elokuun 15-22. Päivä 50.13 henkeä. Elokuun lopulla ja syyskuun alussa kuoli viikossa joka 13 vanki. Professori Tigerstedt selittää, että ravinnon riittämättömyys ja sopimattoman ruoan ja veden synnyttämät vaikeat häiriöt ruoansulatuselimistössä olivat varsinaisia kuolevaisuuden aiheuttajia. Onnellisessa asemassa olivat myöhemmin vangit, joilla oli vapaudessa sukulaisia ja joille myöhemmin aukeni tilaisuus saada heiltä ravintoa ulkoapäin. Vuonna 1919 saivat vangit vastaanottaa paketteja vain kaksi kertaa kuukaudessa, silloinkin vain määrätyitä ruokalajeja seuraavat määrät. Kaksi kilo leipää, puoli kilo voita, yksi kilo sellaisenaan syötäväksi kelpaavaa lihaa, neljännes kilo sokeria sekä 200 savuketta, pala saippua. Vain vähäinen määrä vankeja sai ulkopuolelta edes tämänkään verran apua. Kaikkein kirotuinta oli lisäksi se, että kun köyhien sukulaisten kokoon haalimat ruokapaketit saapuivat leirille, niin joutuivat ne ensiksi viranomaisten tullattaviksi, ja mitään harvinaista ei ollut, että koko paketti hävisi. Tulevien kirjeiden laita oli sama. Sairaanhoito. Sairaiden hoito oli surkealla kannalla. Sairaala oli liian pieni. Sairassioja oli noin 600, mutta useita satoja vuoteita olisi tarvittu lisää. Usein täytyi sairaiden odottaa sairaalaan pääsyä odotushuoneessa vuorokausikaupalla, kunnes joku kuoleva antoi tilansa seuraavalle. Lukemattomat menettivät odotushuoneessa henkensä. Keripukki oli vankien keskuudessa yleinen sairaus. Mätähaavoja ja paiseita oli useimmilla miehillä. Ensiavun antajana hääräsi Välskäri, joka oli kokonaan kykenemätön ja haluton tehtäväänsä kuoleman apulaiseksi, häntä nimitettiinkin. Ainoa lohdutus, jonka hän saattoi antaa sairauttaan valittavalle vangille, oli, mäessä on kyllä tilaa. Parannusmenettely oli pintapuolinen ja kaavamainen. Lääkkeenä oli tavallisesti jodi ja salisyyrä. Erässäkin tapauksessa oli vuodetuvereina kolme miestä. Yksi sairasti vatsatautia, toisella oli vettä keuhkoissa ja kolmannella reumatismi, mutta kaikilla oli sama lääke, Salis yrapulveri. Totta on, että mäessä oli tilaa. Kohtelu ei muuttunut sen paremmaksi, vaikka jo oli luopunut valtion pettämisestä ja siirtynyt tuonentuville. Kerrankin saapui leirille kaksi vaununlastillista ruumisarkkuja, jotka hajusta ja näystä päättäen olivat jo ennenkin olleet käytännössä. Suurin osa oli kuluneita ja rikkinäisiä. Kesällä, jolloin kuolevaisuus oli suuri, ei riittänyt arkkuja jokaiselle kuolleelle, vaan täytyi survoa kolmekin ruumista samaan arkkuun. Hirvittävä oli kosto, jonka alaisiksi Tammisaarenkin vangit joutuivat. Mutta sittenkään ei porvaristo kyönnyt vangeista kokonaan elämänhalua ja taisteluintoa riistämään. Eräskin vanki kirjoitti kidutuksen keskeltä seuraavaa. Eristäminen ei ole voinut eristää meitä muistot niin kuin suuret linnut lentävät täältä kauas sinne, missä ovat kunkin rakkaammat. Missä? Miten? Elävätkö, vai joko ovat sortuneet, nuo pienet avuttomat, heikot, turvattomat rakkaat? Yöllä unissakin nuo kysymykset aina vaivaavat. Ulkonaisesti kylmänä, tyynenä ja haluttomana toimii vankisäännöllisiä askareitaan, mutta muistot entisistä lentelee aina. Niin, muisto rakkaammista, huoli niiden toimeentulosta ja elämästä piti vankien henkeä ruumiissa. Se piti taistelukipinää vireillä. Noiden pienokaisten, noiden rakkaimpien, koko kärsivän työväenluokan puolestahan oli taisteluunkin lähdetty. Kestävyyttä ja lujuutta ja varmuutta, että vielä uusi päivä kaikki muuttaa voi, kysyttiin Tammisaaren vankileirin hoippuvilta haamuilta. Sitä kysyy elämä Tammisaaren ulkopuolellakin. Taistelu ei ole tauonnut. Näytelmä ei ole vielä lopussa. Se jatkuu ja kehittyy joka päivä, kunnes voitto on saavutettu. Eräitä piirteitä vankileirielämästä. Toveri J. A. Lehtosaari, joka kärsi vankileiripienaa kokonaista seitsemän vuotta ja vasta neuvostohallituksen avulla pääsi siirtymään Neuvostoliiton puolelle, kirjoittaa kokemuksistaan tätä teosta varten seuraavaa. Vankimäärän supistuessa oli vankileirien lukuakin aina vähitellen vähennetty. 1919 oli Helsingin keskusvankilassa säilytetyt kansanedustajat ja muut johtajiksi katsotut siirretty Lappeenrannan työlaitokselle, johon sittemmin tuotiin myös vangit Turusta. Hämeenlinnan leirin väki siirrettiin jo 1919 lopussa Tammisaareen. Hennalan leiriltä ensin Riihimäkeen ja kun se lopetettiin, osa Tammisaareen ja osa Turun kautta Lappeenrantaan. Muut leirit oli jo lopetettu aikaisemmin. Vuonna 1921 oli poliittisia vankeja suuremmat määrät enää Tammisaaressa ja Lappeenrannassa. Vuoden 1922 lopussa siirrettiin Lappeenrannassakin olleet Tammisaareen, jossa Suomen Punakaartin jäännökset siten joutuivat kärsimään palvelusaikansa loppuosan. Vuodesta 1921 kuljetettiin tänne myöskin myöhemmästä vallankumouksellisesta luokkataistelutoiminnasta tuomitut työläiset joutuen he kuitenkin vain pieneltä osalta asumaan vanhan kaartin jäännösten kanssa. Myöhempinä vuosina asuivat he eri rakennuksissa tai muuten eristettyinä, mutta oli heidän kohtelunsa aivan samanlaista kuin vuoden 1918 miestenkin. Mielivalta ja vaino kohdistui heihin niin kuin toisiinkin. Vankileirien olot eivät vankien luvun vähentyessäkään parantuneet sanottavasti. Mikäli ruoka ja asuntoolot muuttuivat hiukan siedettävimmiksi sikäli ja osittain vielä nopeamminkin kiristyivät olot toiselta puolen. Vuoden 1921 alussa antoi eduskunta kyllä lain poliittisten vankien laajemmista oikeuksista. Sen täytäntöönpano oli kuitenkin aivan mielivaltainen koskaan se ei ole ollut käytännössä siinä laajuudessa kuin lain sanamuoto edellyttäisi. Jokainen uusi ministeri ja vankilanjohtaja on tulkinnut sitä omalla tavallaan. Sitä paitsi oli siihen sosiaalidemokraattisten edustajien suosiollisella myötävaikutuksella tullut sellainen määräys, että laki koskee vain niitä poliittisia vankeja, jotka ovat tuomitut ainoastaan valtiorikoksia koskevain rikoslain kohtien nojalla. Tämän kautta joutui suurin osa lain voimaan astuessa vankilassa olleista kansalaissodan johdosta tuomituista työläisistä ja painovapauslain sekä niin sanotun sosialistipykälän nojalla tuomitut osattomaksi tämän lain myöntämistä laajemmista oikeuksista. Sitä paitsi jätti tämäkin laki viranomaisille rajattoman vapauden, mitä vankien kohteluun tulee. Tammisaaren pakkotyölaitokselle luonteenomaista oli se, että aivan viimeisinä vuosina ilmestyneitä joitakin poikkeuksia lukuunottamatta, kaikki johtajat ja virkailijat ylimmästä alimpaan saakka olivat enemmän tai vähemmän kunnostautuneet työläisten teurastuksissa kesällä 1918. Moni heistä oli itse kertonut, että oli tullut vartijaksi sen tähden, ettei uskaltanut mennä enää kotipaikallensa. Kuka taas oli tullut leirille etsimään sitä punakaartilaista, joka oli häneltä 1917 kesällä elintarvelautakunnan toimenannosta takavarikoinut kätkettyä viljaa? Useilla vartijoilla olikin vankien keskuudessa nimenä numero, joka merkitsi asianomaisen oman tai toisten ilmoituksen mukaan tappamaa työläisten lukua. Ketä taas nimitettiin tämän entisen virkansa mukaan vain yksinkertaisesti, pyöveliksi, kauhuksi tai muuksi sellaiseksi? Eräs Lönnmark-niminen, myöskin pyövelin nimellä tunnettu vartija, oli muun muassa 1918 Kesälä-Hämeenlinnan Poltinahon kasarmeilla teljennyt erään vangin ruumishuoneeseen. Kun tämä tuli siellä hulluksi ja alkoi huutaa, meni äljä ampui ovelta useita laukauksia, kunnes huuto lakkasi. Tämä ja monet muut pyövelintyönsä saattoivat Miekkosen ajoittain näkemään pikkuäjiä, ollen hän sen tähden erään väliajan mielisairaalassakin tällaiset miehet ottivat luonnollisesti tehtävänsä kokonaan persoonallisen koston kannalta. Oman tunnon vaivojen synnyttämää katkeruutta koettivat he lieventää vallassaan olevia työläisiä kiusaamalla. Sen tähden oli vankien provosominen ja sen kautta kurinpitorangaistukseen saattaminen heidän mieluisimpia tehtäviään. Varsinkin hermostuneemmat ja sairaattoverit joutuivat heidän käsissään kerrassaan säälittävään asemaan. Raakamaiset ruumiintarkastukset olivat varsinkin viimeisinä vuosina miltei jokapäiväisiä. Vangit pakoitettiin joko yksitellen tai huone kerrallaan riisumaan vaatteet päältään. Vaatteista käännettiin jokainen saumanurin sekä kourittiin eräitä kohtia vangin ruumeista. Sen lisäksi toimitettiin vielä vaatteiden päältä kopeloiminen vähintään neljä kertaa päivässä. Siitä innosta päättäen, millä eräät vartijat tekivät tämän tehtävän, voi päätellä, että he käyttivät sitä myös vähemmän terveiden taipumustensa tyydyttämiseksi. Varsinaisena kiusaamisen ja koston välineenä käytettiin vankilan puolesta annettua sairashoitoa. Vangin sairastuessa riippui avun saanti kokonaan sattumasta. Yleisenä suuntana oli se, että vielä kuolemaisillaankin oleva vanki täytyy saada tuntemaan olevansa lahtariporvariston koston uhrina mikään nopea ja tehokas sairasavun antaminen ei tullut kysymykseenkään. Tavallisesti laitoksen sairaanhoitajat ja lääkärit olivat kansalaissodan aikana kunnostautuneita lottia ja haavureita. Tuntuu hieman traagilliselta, mutta sittenkin se on totta, että sairaanhoitaja selittää olevansa punikkien sairaanhoitajana sen tähden, että hänen isänsä talo oli rintamien väliin joutuneena palanut punaisten tykkitulesta, niin kuin hän väitti on itsestään selvää, missä mielessä sellainen hoitaja antaa sairasapua. Toiselta puolen estettiin johdon ja vartijain taholta kaikki kunnollinen sairaanhoito. Jokaiselle kunnolliselle sairaanhoitajattarelle ja lääkärille oli tämän tähden mahdotonta säilyä talossa. Moni kunnolliseen sairashoitoon pyrkinyt sairaanhoitajatar oli pakoitettu kuukauden tai parin kuluttua lähtemään talosta uusi lääkäri oli aina vuosikausia ilmireidassa laitoksen johdon kanssa. Sen jälkeen hän joko oppi lahtarimaisen lääkitsemistaidon tai lähti talosta. Lääkärikin saattoi täydellisesti omaksua tämän lahtarikomennon. Kun kymin kotoisin oleva toveri Artelo kuoli suorastaan liian myöhään tulleen sairasavun uhrina, niin kehtasi laitoksen lääkäri vielä ilvehtiä siitä kuolevalle samalla, kun ilmoitti, että ensi yönä tapahtuu lähtö kun muuan kotkasta kotoisin oleva toveri Hynninen vuonna 1925 putosi katukivitykseen korkealta tikapulta sähkötöitä tehdessään, niin antoi lääkäri hänen maata viisi tuntia auttamatta. Kun lääkäri vihdoin suvaitsi ryhtyä loukkaantunutta tarkastamaan, niin kuoli tämä varsinkin Helsingin keskusvankilan vartijan pojan Lauri Säilän ollessa Tammisaaren pakkotyölaitoksen johtajana on lääkärillä aina ollut laitoksen johdon lähettämä mustalista, jossa mainitaan kenelle vangeista ei saa antaa lääkärin apua. Lääkäri ei saa määrätä edes sairaslomaa vangille, vaikkapa tämä ei sitten pääsisi paikasta liikkumaan. Se täytyy alistaa johtajan ratkaistavaksi. Samoin erityisten sairauksien vaatimat ruuat. Vatsakataria sairastavat olivat esimerkiksi aikaisempina vuosina saaneet kaurapuuroa lääkärin määräyksestä. Mutta säilän aikana on tuon vaatimattoman ja muuta ruokaa halvemman ruokalajin saantiin täytynyt saada johtajan lupa. Lääkärin kirjoittamien määräysten yli ilmestyy aina musta risti, jos vanki ei ole johdon suosiossa. Taudin laatu ja aste ei tule kysymykseenkään. Tämä selittääkin sen, että Tammisaaren pakkotyölaitoksella olevista poliittisista vangeista kuoli vielä niinkin myöhään kuin 1923 ja 1924 noin 9-11 henkeä tuhatta kohti vuodessa. Ja kuitenkin oli suurin osa vangeista parhaassa miehuuden iässä. Kuvaavaa on, että tämä komento on vain kiristynyt sosiaalidemokraattisen hallituksen aikana. Erityisesti on kaikkien vankilain johto vainonnut poliittisesti valveutuneempia tovereita. Tammisaaren pakkotyölaitoksella järjestettiin jo vuonna 1923 syksyllä tätä varten erikoinen niin kutsuttu siperia, johon tällaiset erityisesti kiusattavaksi määrätyt toverit eristettiin. Lopulta oli niitä kaksikin. Toinen kansalaissodan jälkeisestä luokkataistelutoiminnasta tuomittujen työläisten keskuudessa. Sitä vangit nimittivät sahaliniksi erotukseksi ensiksi syntyneestä eristettyjen ryhmästä. Näihin ryhmiin siirtämiseen ei tarvittu mitään tuomiota. Pelkkä hämärä ilmianto, jota ei aina kehdattu edes vangille sanoa, riitti tähän erityisesti vainottavien ryhmään siirtämiseen. Tähän asemaan joutuneet olivat vielä täydellisemmän mielivallan alaisena kuin toiset vangit. Alkeellisimmatkin vangille kuuluvat oikeudet saatettiin heiltä riistää. Juuri heihin sovellutettiin muun muassa jo mainittua sairasavun kieltämistä kaikessa ankaruudessaan. Kuvaavin on siinä suhteessa pöytyältä kotoisin oleva toveri Rinnen kohtalo. Hän oli jo monta vuotta sairastanut pitkälle kehittynyttä reumatismia ja sydäntautia. Mutta siitä huolimatta oli hänetkin aivan perättömän ilmiannon perusteella siirretty eristettyjen joukkoon. Vuoden 1925 tammikuussa sairastui hän vielä hyvin vaikeaan ruusuun. Tämän johdosta määräsi lääkäri hänet sairaalaan. Mutta jonkun päivän kuluttua määräri johtaja säilä, että R on siirrettävä takaisin selliinsä. Hyvin huonosti lämmitetyssä sellissä sai hän sitten olla useita päiviä aivan ilman hoitoa, vaikka kuumetta oli yli 40 astetta. Kuumeaujaissaan hän muun muassa loukkasi jalkansa hyvin pahasti. Lopulta saatiin sairaanhoitajatar häntä katsomaan. Mutta sairaalaan ei johtaja sittenkään antanut viedä häntä tästä kylmästä sellistä. Näin häilyi hän kahden kuukauden ajan elämän ja kuoleman välillä, kunnes elämä sentään lopulta voitti. Samanlaisia tapauksia sattui Tammisaaren pakkotyölaitoksella useita. Siperian ja Sahalinin syntyminen on yhteydessä erään tämän paljon kokeneen työläisjoukon keskuudessa viimeisinä vuosina syntyneen ikävän ilmiön kanssa. Se mielivalta, jota vankilan johto harjoitti ehdonalaiseen vapauteen pääsemisestä vaadittavia esityksiä tehdessään, sekä eräät muutkin seikat olivat eräissä heikoimmissa luonteissa herättänyt vireille halun päästä vankilan johdon erityiseen suosioon. Vankilaoloissa on tällainen pyrkimys kerrassaan tuhoisa toisille tovereille. Ansioituminen voi siellä tapahtua vain tovereiden kustannuksella pyrkien ensin muulla tavalla osoittamaan olevansa muita vankeja parempia, ja toverien yrittäessä sen johdosta ohjata heitä oikealle tielle, menivät eräät entiset toverit lopulta niin pitkälle, että tekivät johdolle suoranaisia ilmiantoja tovereiden päälle. He tiesivät, että vankilan johto oli pyrkinyt jo monta vuotta erittelemään vangit aktiivisuutensa ja tietoisuutensa mukaan. Näiden ilmiantajien avulla se heille jossain määrässä onnistuikin alun tässä suhteessa teki muuan paraisilta kotoisin oleva rappeutunut olio. Mutta varsinaiseksi suunnaksi muodosti sen helsinkiläinen punakaartin päällikkö Leivo, veljensä Lindruusin ja Nurmen kanssa erään Mauno Ilolan ollessa heillä poliittisena, selkärankana ja neuvonantajana. Punakaarti oli jo kansalaissodan aikana vanginnut Leivon erinäisten omavaltaisuuksien tähden. Ajan kuva on, että näiden miesten johdolla toimineen ilmiantajasakin teoillekin koetettiin antaa poliittinen leima. Nämä miehet perustelivat tekoansa aivan avoimesti S. Sosiaalidemokraatin Sasun kirjoituksilla. Niinhän Sasukin tekee. Nykyisissä puoluekiistoissa pitää niinkin tehdä. Noin puolustelivat varsinkin heidän poliittiset neuvonantajansa noita tekoja. Ja että tämä olisi paremmin sopusoinnussa Sasun kanssa, niin annettiin toverit ilmi kommunisteina. Asiallisesti olivat he vain rehellisiä, herroja kumartelemaan taipumattomia luokkatietoisia työläisiä. Erityisenä rangaistuksen muotona käytettiin vankileireillä niin Tammisaaressa kuin muuallakin kriminaalivankiloihin lähettämistä. Kaikki sellaiset toverit esimerkiksi, jotka olivat joskus karanneet vankileireiltä joutuivat kärsimään rangaistustaan monet vuodet joko Helsingin tai Turun kuritushuoneella. Muustakin syystä voitiin sinne lähettää. Sellaisen erikoisrangaistuksen johdosta on joitakin punakaartilaisia vieläkin noilla kuritushuoneilla. Vuonna 1921 siirrettiin Tammisaaresta myös Turun läänin vankilaan toistakymmentä toveria poliittisesta kiihoituksesta epäiltynä. Kaikista porvariston apurien ja kätyrien yrityksistä saada vankilaan teljetyt työläiset sekä ruumiillisesti että henkisesti murtumaan säilyi mieliala sittenkin kautta vuosien aniharvoja poikkeuksia lukuunottamatta reippaana ja taisteluhaluisena. Harrastus ja mielenkiinto vapaana olevien tovereiden taisteluja ja pyrintöjä kohtaan oli aina suuri. Tämän voi sanoa niin kansalaissodan johdosta kuin myöskin myöhemmästä luokkataistelutoiminnasta tuomituista työläisistä. Porvariston kauhea terrori ei suinkaan ollut vieroittanut sen uhriksi joutuneita työläisiä vallankumouksellisesta luokkataistelutoiminnasta. Kun vankileireille vuoden 1918 ja 1919 vaihteessa levisi tieto Suomen kommunistisen puolueen perustamisesta, niin oli siellä olleiden työläisten myötätunto sitä kohtaan heti selvä ja jakamaton. Ainoastaan osa johtajainesta pysyttäytyy joko puolitiessä tai kokonaan vastustavalla kannalla vapautensa puolesta taistelleiden työläisten kannan selviämistä edisti epäilemättä myös kansalaissodan jälkeisen sosiaalidemokraattisen puolueen johdon taantumuksellisuus ja vapautensa puolesta taistelevien työläisten ruokoton solvaaminen. Mutta pohjaltansa oli se kuitenkin terveen luokkavaiston ilmaus. Väärin olisi silti sanoa, että yksilöiden kehitys vankilassakaan olisi aina progressiivista. Kaikesta eristäytyneisyydestään huolimatta tapaa siellä miltei kaikki ne ilmiöt, jotka yleensä esiintyvät työväenliikkeen keskuudessa. Siellä olevat toveritkaan eivät ole kokonaan eristettyjä pikkuporvarilliselta vaikutukselta. Jotkut erityiset seikat voivat siellä vielä auttaa salassa piileskeleiden pikkuporvarillisten vaistojen ja pyrkimysten ilmoille tulemista. Hyvin vaikuttavana tekijänä tässä ovat yleisen työväenliikkeen saavutukset tai menetykset. Epäilijät, raukat ja luopiot esiintyvät vankiloissakin aina silloin, kun ulkopuolista työväenliikettä kohtaa vastukset. Jotkut toverit antautuvat myös siellä liian paljon yksityisiin harrastuksiinsa, joko yksipuolisesti ahmimaan porvarillista kirjallisuutta tai muuta sellaista, ja eivät huomaakaan, kun se on jo vaikuttanut heidän valtiollisiin mielipiteisiinsäkin. Johonkin heikompaan luonteeseen vaikuttaa vankila siihen suuntaan, että hänen päänsä alkaa työskennellä vain sen kysymyksen ratkaisemiseksi, miten saisi luokkataistelun kivuttomaksi ja uhrittomaksi. Silloin pyritään kaikki menettelytapakysymykset ratkaisemaan vain tätä seikkaa silmällä pitäen. Voipa sanoa, että Suomen poliittisten vankien keskuudessa oli huomattavissa eräitä vivahduksia, jotka ovat jossakin määrässä sukua Venäjän sosiaalidemokraattisen puolueen keskuudessa vuosina joulukuuta 1908 esiintyneille matsilaisuudelle ynnä muulle sellaiselle. Eräissä aikaisemmin vallankumouksellisina esiintyneissä tovereissa aiheuttivat nämä seikat hiljaisen rämettymisen, joka vapaaksi päästessä joskus sai luopuruuden muodon. Toiselta puolen ilmenivät pikkuporvarillisten ja proletaaristen vaikutteiden keskinäinen kamppailu vankien keskuudessa suoritettuina väittelyinä vallankumouksellisen työväenliikkeen menettelytavoista, järjestömuodoista ja lähimmistä tehtävistä. Vaikka nämä erilaiset virtaukset esiintyivätkin selvempinä ja nykyaikaisempina jälkeen luokkasodan tuomittujen keskuudessa, niin eivät ne silti puuttuneet ja olleet kokonaan mielenkiintoa vailla vanhojen punakaartilaistenkaan joukossa. Ajoittain oli keskustelu niistä mahdollisuuksiin ja olosuhteisiin katsoen kautta koko vankileirin hyvin vilkasta. Toistensa poliittisessa kasvattamisessa olivat nämä keskustelut hyvin tärkeitä. Yleensä tekivät kaikki vangit yksitellen ja yhteisesti työtä itsensä ja toisten poliittisen kasvattamisen ja kehittämisen hyväksi. Voimakkaan poliittisen harrastelun ja kasvatustyön ansiota on, että tuollaiset horjumiset ja luopuruudet sittenkin ovat jääneet verrattain harvinaisiksi ilmiöiksi. Yleensä vallitsi vankijoukossa aina terve ja reipas henki. Tämä oli sitäkin tärkeämpää, kun ainoastaan yksimielisinä ja taisteluhaluisina voitien edes jossakin määrässä asettaa rajoja sille kidutukselle ja sorrolle, jota vankilain lahtarimainen johto pyrki poliittisiin vankeihin sovelluttamaan. Voisi kertoa useita esimerkkejä siitä, miten suuresta merkityksestä vankilassakin on yksimielisyys. Pakollinen jumalanpalveluksissa käyminen esimerkiksi saatiin Tammisaaren pakkotyölaitoksella poistettua kirkkolakon avulla. Sen johdosta tuomittiin kyllä ensin 250 miestä kurinpitorangaistukseen, mutta jonkun ajan kuluttua poliittiset vangit kuitenkin vapautettiin tästä velvollisuudesta. Miten välttämätön tämä vapautus oli, näkyy siitä, ettei yksikään heistä sen jälkeen ollut läsnä Jumalan palveluksissa. Vaikka vankien ruoka ja kohtelu oli mitä koiramaisinta, niin töitä heiltä olisi silti vaadittu aivan rajattomasti. Varsinkin viimeisinä vuosina kävivät vaatimukset siinä suhteessa aivan mahdottomiksi. Jos eivät pitkäaikaisen puutteellisen ravinnon heikontamat vangit kyenneet täyttämään mahdottomia vaatimuksia, niin joutuivat he sen johdosta rangaistuksen alaiseksi. Tiesi mihin saakka vankilaherrain vaatimukset olisivat kohonneetkaan, jos vankien yhteistoiminta ei olisi ollut siinä pahana esteenä. Selvä myös on, ettei luokkakoston uhreina vankilaan teljetyillä työläisillä voinut olla halua lisätä työtehoansa ja vankilain tuloja ja siten helpottaa suurten vankijoukkojen pitämistä. Päinvastoin. Vuoden 1921 lopussa oli pyykinpesussa työskenneillä tovereilla oikea työtaistelukin. Vankilan johto tahtoi nimittäin korottaa päivässä pestävän kappaleluvun niin suureksi, että sen suorittamiseksi olisi pitänyt olla koko päivän pesuhuoneessa, joka ei vastannut alkeellisimpiakaan terveyden vaatimuksia. Kolme kertaa uusittiin koko työsakki, toisia kuljetettiin päävahtiin ja tuomittiin rangaistuksiin, toisia pidettiin pesuhuoneessa 18 tuntiakin yhtä mittaa syömään päästämättä, uhattiin rangaistusajan pidentämisellä ja niin edelleen, mutta sittenkään ei löytynyt vankien joukosta pettureita. Noin kaksi viikkoa kestäneen kamppailun jälkeen päättyi taistelu vankien täydelliseen voittoon muun muassa laitoksen vahtimestari, ei voinut olla lausumatta ihailuansa vankien yksimielisyyden johdosta. Tämä vankilan työtaistelu osoittaa kaikkein parhaiten, miten voimaton porvaristo on yksimielistä työväenjoukkoa vastaan silloinkin, kun sillä on tavallaan kaikki voimakeinot käytettävissään. Samalla se osoittaa sen, miten itsetietoista, taisteluhaluista, yksimielistä ja uhrautuvaa Suomen työväenluokan paras osa sentään on. Sellaista työväenluokkaa ei porvaristo kykene verisemmälläkään terrorilla, ei kauheimmillakaan vankilaräkkäyksillä lopullisesti maahan lyömään. Lahtarien pyssynpiippujen edessä seistessään huusivat kuolemaan tuomitut toverimme eläköön vallankumous. Vielä vankilassakin asettivat he yksimielisyytensä porvariston apurien lannistamisyrityksiä vastaan. Luku Helsingin vankileirit Helsingin vankileirin keskuspaikkana oli Viaporin linnoitus. Tänne muutaman kilometrin päässä Helsingin rannasta sijaitsevalla saariryhmälle teljettiin eri puolilta maata vangituita punaisia. Varsinaisten Viaporin saarten lisäksi käsitti Helsingin vankileirialue myös Ison Mjölön, Santahaminan ja Katajanokan vankileirit ja joitakin poliittisia vankeja säilytettiin myös Sörnäisten kuritushuoneella. Kaikkiaan lienee punavankeja ollut Helsingissä 13 000 paikkeilla. Vielä lokakuun kolmantena päivänä 1918, jolloin jo paljon vankeja oli vapautettu tai siirretty muualle, oli Viaporissa 5150 vankia. Vankiloiksi muutetut kasarmit olivat Viaporissa eristetyt vahvoilla piikkilankaisteilla. Aitauksien sisällä saivat vangit vapaasti liikkua. Alussa oli sekin kielletty. Asunto ja vaatetus kun vankeja tuotiin Viaporin laivoilla ja proomuilla sadottain ja tuhansittain, täyttyivät pian tilavimmatkin kasarmit. Varsinkin kasarmeissa numero yksi ja seitsemän olivat olot kerrassaan hirvittävät. Kummassakin oli ahtauden lisäksi likaisuus tavaton. Puhtaanapito oli mahdoton yksistään senkin syyn takia, että vangeilla ei ollut vettä riittävästi käytettävissä. Kasarmissa numero yksi oli ahtaus niin suuri, että vangit makasivat kuin sillit tynnyrissä, eikä sittenkään tahtonut yön aikaan riittää kaikille lattiapintaa edes jäsenten oikaisemiseksi. Erässä huoneessa, jonka lattian pinta-ala oli 94 metriä, oli sullottuna 95 vankia. Vuodevaatteista ei saattanut olla puhettakaan. Omia likaisia vaateryysyjään pitivät vangit sekä pito- että sänkyvaatteineen. Esitämme seuraavassa kuvaavan tilaston, jonka vankilapiirin viranomaiset ovat tehneet vankien vaatesuhteista. Tilasto, joka on kahteen kertaan tarkastettu, käsittää vankilapiirin, jossa oli 977 vankia. Se on laadittu syyskuun kuudentena päivänä 1918. Sen mukaan oli vankien vaatetus seuraavanlainen. Ilman paitaa 345 vankia. Ilman alushousuja 420 vankia. Ilman sukkia 746 vankia. Ilman housuja 262 vankia. Ilman liivejä 481 vankia. Ilman takkia 339 vankia. Ilman palttoota 672 vankia. Ilman sänkyvaatteita 788 vankia. Ilman käsiliinoja 688 vankia. Ilman tyynyä 780 vankia. Ilman kenkiä 436 vankia. Ilman työpuseroa 809 vankia. Yhdestä paita 463 vangilla. Yksi pari alushousuja 419 vankia. Yksi pari sukkia 130 vankia. Yksi pari housuja 625 vankia. Yhdet liivit 385 vankia. Yhdestä takki 539 vankia. Yksi palttoa 166 vankia. Sänkyvaatteet 31 vankia. Yksi käsilina 134 vankia. Yhdestä tyyny 54 vankia. Yksi pari kenkiä 494 vankia yhden työpusero 68 vankia. Edellä oleva tilasto osoittaa sitä hirvittävää tilaa, jossa vangit olivat vaatetukseen nähden juuri talven tehdessä tuloaan. Samansuuntaiset olisivat tilastot muistakin Viaporin vankilapiireistä. Ruoka. Vangeille annettu ruoka oli laadultaan ala-arvoista ja ravintopitoisuudeltaan riittämätön. Ravinnon riittämättömyyden paljasti ensimmäisenä dosentti Karl joka toimitti ruokaoloissa tutkimuksia. Antamassaan lausunnossa selittää hän, että levossa olevan tulee saada ravinnokseen 1,900 kaloriaa sisältävän ruokamäärän. Jos hiukankin tekee työtä, nousee kaloriatarve. Hänen tutkimuksensa Viaporissa osoittivat, että vain harvoin saivat vangit 1400 tai 1500 kaloriaa käsittävän ravintomäärän vuorokaudessa. Melkein sääntönä oli, että ruokamäärä rajoittui tuhanteen tai 800 kaloriaan, mennen joskus sitäkin vähemmäksi. Ruoan laadusta kerrottakoon seuraava esimerkki, joka tuli julkiseksi sanomalehtien kautta. Eräs vanki kirjoitti syksyllä vuonna 1918, iltasopat ovat olleet niin kurjat, että miehet eivät voi niitä syödä. Perjantai-iltana 700 miehestä vain 300 saattoi syödä sopan. Lauantai-aamuna vietiin edellisen illan soppaa 400 tai 500 litraa sijoille, mutta sijatkaan eivät syöneet, haistelivat vain ja täytyi sekoittaa muuta ruokaa sekaan, ennen kuin se kelpasi. Iltasoppa on makeista juurista ja niissä on sellaisia vihreitä lehtiä niin kuin nokkosia seassa ja juuret ja lehdet ovat homeisia ja haisevia. Kesällä saivat vangit ylläkuvatunlaista keittoa päivällä ja illalla 5-10 silakkaa, myöhemmin pienen leivänpalan ja milloin kokonaisen, milloin puolikkaan silliä. Alkuaikoina annettiin keitos pesuvadeissa yhteisesti 8-10 vangille, myöhemmin sai jokainen vanki itselleen oman astian, pakin. Sairaudet ja kuolleisuus. Ei ole ihme, että tällaisissa olosuhteissa kuolema teki niittoaan ja että melkein kaikki vangit sairastivat milloin lievemmin, milloin vakavammin. Lokakuussa oli 5150 vangista 1000 sairaana. Sairaalassa ei hoito ollut alhaisiakaan vaatimuksia vastaava. Kuolleisuus oli hirvittävä. Vielä lokakuussa, jolloin olosuhteet olivat parantuneet, kuoli yhdellä ainoalla viikolla 33 vankia sairashoidosta on käytettävissämme monta kuvaavaa esimerkkiä. Kerrottakoon eräs. Toveri Ville Venäläinen oli rintamalla ollessaan haavoittunut jalkaansa. Ensin oli hän punaisten sairaalassa, jossa jalka leikattiin nilkan kohdalta poikki. Valkoisten päästessä voitolle vietiin hänet Viaporiin, vankileirin sairaalaan. Siellä lääkäri paransi säärempään niin, että toveri saattoi kainalosauvojen varassa lähteä tuomiolle. Hän sai kuoleman tuomion. Sitä ei kuitenkaan pantu täytäntöön, vaan tuomittu siirrettiin Turkuun. Jalka alkoi nyt kovasti polttaa ja lääkärin täytyi avata säärenpää uudelleen. Esille tuli esine, joka ei kuulu ihmisruumiiseen eikä edes lääkärien työkaluihin. Lääkäri veti sen ulos ja se oli puolitoista tuumaa pitkä rautanaula. Sen olivat tietysti valkoiset lääkärit sinne asettaneet saadakseen potilaalle lisää tuskia ja mahdollisesti verenmyrkytyksen. Viaporissa tapahtuneet vankien rääkkäykset ovat yleisesti tulleet tunnetuiksi. Niinikään lienee tällä vankileirillä telotettu enemmän kuin muilla leireillä. Pienistä järjestysrikkomuksistakin saattoi menettää henkensä ja useita kuvaavia viranomaisten julistuksia toimitetuista telotuksista on tallella. Viaporissa telotetuista ei ole tarkkaa lukumäärää. Marraskuun toinen päivänä kertoo muuan helsinkiläinen lehti telotuksista seuraavaa. Suomenninnassa valkoisten antama nimi Viaporille on ollut tapana haudata kuolleet kaksi kertaa viikossa, nim. Tiistai- ja perjantaipäivinä. Hautaaminen on toimitettu vangeilla ja ruumiit on haudattu Santahaminaan, jossa nyt on pitkiä rivejä osoittamassa kapinallisten surullista kohtaloa. Telotetut ja luonnollisella tavalla kuolleet on haudattu eri paikkoihin. Haudalla on muistomerkkinä ripa, johon on merkitty järjestysnumero. Telotettujen haudoilla on korkein numero 235, joka osoittaa, että niin monta ammuttua on haudattu ja numeroitu. Melkoinen joukko viime aikoina haudattuja on vielä numeroimatta. Viime tiistaina haudattiin 15, joista 7 ammuttuja. Menneinä aikoina on ammuttujen ruumiit ampumapaikalta kuljetettu sairaalasaareen, josta ne on otettu laivaan, mutta nyt olivat ruumiit jätetyt ampumapaikalle, josta ne poikettiin matkalla ottamaan. Katajanokka ja Santahamina Mantereen puolella Katajanokassa sijaitsevassa entinen venäläisen meriväen kasarmissa säilytettyjä vankeja käytettiin etupäässä töissä satamissa, Santahaminassa, ynnä muualla. Ahtaus ja likaisuus oli Katajanokan leirillä ehkä vielä kammottavampi kuin Viaporin saarilla. Kun esimerkiksi kerran tuotiin Viaporista lisää työvoimaa, noin 400 henkeä, oli heidän tulonsa Katajanokan vankilaviranomaisille yllätys. Kaikki uudet tulokkaat sulottiin yhteen ainoaan suureen saliin. Vaikka sali näyttikin ensisilmäyksellä suurelta, täyttyi se tuossa tuokiossa ja yön tultua ei löytynyt edes lattialta nukkumatilaa toiset torkkuivat ikkunoilla, toiset lattialla toinen toistensa päällä. Santahaminassa säilytettiin etupäässä naisvankeja. Olosuhteet eivät olleet siellä sen kummemmat kuin muillakaan leireillä. Katsokirjoitusta, mitä työläisnaiset saivat kokea. Olo Viaporin vankileirillä oli raskas, mutta se paljasti näkemään porvariston kaikessa inhottavassa alastomuudessaan. Monen uinuva luokkatietoisuus karastui leirillä raudanlujaksi päättäväisyydeksi. Luku, Riihimäen vankileiri. Riihimäen vankileirin korkein vankimäärä oli 11 000. Vielä marraskuussa 1919 oli Riihimäen pakkotyölaitoksella, joksi vankileiri nimitettiin 1500 punavankia. On selvää, että tällaisen vankimäärän keskuudessa olivat olosuhteet kauheat. Ahtaus oli tavaton. Erittäin vastenmielisen ja epäsiistin vaikutuksen teki suuri kasarmi, jossa oli useita osastoja ilman väliseiniä. Viidettä sataa miestä oli yhdessäkin ainoassa kasarmissa. Ahtaudesta oli luonnollisena seurauksena likaisuus. Vangit makasivat puulavereilla ilman sänkyvaatteita. Laverit olivat saastaisen likaisia. Omien alusvaatteiden pesemiseen ei ollut tilaisuutta. Syöpäläisiä sikisi tavattomalla vauhdilla. Jos niitä omista vaatteistaan täppoikin, tuli niitä makulaverien raoista aina uusia. Vasta vuoden kidutuksen jälkeen alettiin puhtaudellisiin seikkoihin kiinnittää huomiota, mutta vielä silloinkin luettiin saippua ja pyyhe ylellisyyksiin kuuluviksi. Ruokaan nähden sopivat samat määritelmät mitä on sanottu muista vankileireistä. Keväällä ja kesällä 1918 oli leirillä suoranaista nälkäkidutusta. Myöhemmin yritettiin jonkinlaisia parannuksia, mutta tuon tuostakin loppuivat ruokatarpeet koko laitokselta, ja vangit saivat milloin pitempiä milloin lyhempiä aikoja olla kokonaan ilman leipää tai muita arvokkaimpia ravintoaineita. Yksityiskohtaisia kuvauksia Riihimäen vankileirielämästä saa kirjoituksesta lehtiä Punavangin päiväkirjasta. Kun vangeilta puuttuivat ihmisruumiin terveydelle kaikkein välttämättömimmät ehdot, Puhdas ilma, riittävä ravinto, puhtaat vaatteet ja liikunto, niin ei ole ihme että kuolemantapaukset ja sairaudet olivat kammottavan lukuisat. Lääkärin hoito oli kaikkea muuta kuin tyydyttävä. Välskärillä oli lääkkeenä merenruokoinen keppi, jolla hän paukutteli vankeja sääriin ja mihin sattui osaamaan, jos he uskalsivat mennä hänelle kipujaan valittamaan. Jos vanki pyysi hoitoa turvonneille säärilleen, sanoi Välskäri kiukkuisesti, sinä saatana syöt liikaa. Toisinaan määräsi hän lääkkeeksi hevosen lantaa ja usein otti hän taskustaan esille revolverin, sanoen, tästä minä annan sinulle lääkettä. Vasta pitkien aikojen perästä saatiin vankien toistuneiden valitusten tuloksena Välskäri erotettua. Hän oli ollut tehtävässään porvariston toiveita vastaava. Välskärin ammatista ei hänellä tiedetä olleen tietoja, mutta sen sijaan oli hän varkaudesta ollut suorittamassa jälkikurssin Turun kakolassa. Yhteys vankien omaisten kanssa oli tavattoman vaikeaa. Kirjeiden lähettämisestä ja vastaanottamisesta annettiin tuon tuostakin uusia ukaaseja. Kirjeiden lähettämisestä salaa, samoin kuin sanomalehtien lukemisestakin seurasi koppirannaistus. Myöhemmin, kun vankien tuomitseminen jo oli suoritettu, sai ensimmäisen luokan vanki lähettää ja vastaanottaa kuukaudessa yhden kirjeen, toisen ja kolmannen luokan vanki sai kirjoittaa ja vastaanottaa kaksi kirjettä. Vankeja kuoliuskomattomat määrät. Eräänäkin heinäkuun päivänä 1918 tuli eräs vartiopäällikkö Räsänen hikihatussa hautausmatkalta ja kiroten kerskasi, että olipa se tänään luja päivä, kun 83 raatoa vietiin Kuopalle. Kuormaa ladottiin kymmenenkin alastonta ruumista päällekkäin ja vietiin sellaisenaan hautausmaalle. Kun valkoinen hallitus viimein julisti kauan odotetun armahduksen, osoittautui, että vangit joutuivat ankaran seulomisen alaisiksi armahduksen ulkopuolelle jätettiin säännöllisesti henkilöt, jotka aikaisemmin olivat kuuluneet SOSDEM. Puolueeseen. Seurauksena olikin vankien keskuudessa yleinen masennus. Koko amnestia käsitettiin hirtehispilaksi. Kaikista vastuksista huolimatta yrittivät vangit keskuudessaan ylläpitää henkisiäkin harrastuksia. Kun SOSDEM Puolueen eduskuntaryhmän jäsenet marraskuussa 1919 tekivät vierailun leirille tervehdittiin heitä vankien torvisoittokunnan soitolla ja Kyörilaululla. Silloin ei vielä niin selvästi nähty, että SOSDEM. Edustajista kehittyy Suomen työväenluokan katalia pettureita. Pientäkin valonpilkkua synkässä elämässään tervehtivät vangit riemulla. Se osoitti, että heissä sittenkin palaa taistelijain tuli. Riihimäenkään vankilahelvetti ei kyennyt tappamaan heissä taisteluhalua ja uhrausvalmeutta työväenluokan hyväksi. Esitämme lopuksi erään Riihimäen leirillä viruneen entisen vangin pari tätä teosta varten sepustamaansa muistelmaa. Riihimäen vankileirin johtaja, Majuri Kraemer. Harmaantuneesta viiksistään ja hoikasta varrestaan huolimatta oli Majuri Kraemer säilyttänyt sotilaallisen ryhtinsä. Sen sijaan hänen olemuksensa kaikessa muussa teki vähemmän sotilaallisen vaikutteen. Kun Majuri Kramer hienoin univormuunsa pukeutuneena liikkui piikkilanka-aitauksen sisäpuolella olevain vankien keskuudessa, oli hänen taskuaseensa aina paljastettuna ja valmiina ampumaan. Puhe oli sopertavaa ja katseesta ilmeni hurja pelko. Se, että majuri Kramer toisinaan uskalsi taskuaseellaan ampua piikkilanka-aitauksen sisäpuolella olevia aseettomia vankeja, ei suinkaan ollut mikään rohkeuden ilmaus. Se ei ainakaan tehnyt sotilaallista vaikutusta. Kerran, kun vangit tapansa mukaan vaitelijana kuluttivat aikaansa kasarmin seinustalla, sattui siitä majuri Kramer kulkemaan ohi. Kukaan ei miehen kiinnittänyt sen suurempaa huomiota, mutta sen sijaan majuri Kramer katsoi vankijoukkoon epäilevän tiukasti, laukaisi aseensa joukkoa kohden erikoisesti tähtäämättä ja jäi katsomaan seurausta. Pahemmin haavoittunut tarttui lantionsa ja ääntä päästämättä tupertui istumaan. Sattuiko, kysyi ampuja maltillisuutta teeskentelevällä äänellä. Sattui, kuului vastaus, niin sen pitikin sattua, pirullisella äänellä lisäsi vankileirin johtaja Majuri Kramer ja jatkoi matkaansa. Kuolemaan tuomittu. Heinäkuinen aurinko heitteli puiden latvojen lomista viimeisiä säteitään. Hermoja ja vihlova, sekamenskainen vankileirin elämä ja vartijain raat kiroukset olivat hetkeksi tauonneet. Joukko kasarmi 21 asukkaista syventyi lukemaan vasta kirjoitettua kirjettä, jonka päävahdin siivooja Lahden poika oli tuonut nähtäväksi. Kirje oli luvaton. Lahden poika oli saanut sen postiin toimittamista varten. Koruttomalla tavalla kirjoitettu kirje puhui järkyttävää kieltä. Rakas äiti! Nyt minä olen kuolemaan tuomittu ainoa rikos minkä tein oli se, että läksin pyytämään kylästä ruokaa. Minut saatiin kiinni ja vankileirin päälliköt tuomitsivat minut ammuttavaksi tänä iltana. Mieluummin kuolen kuulasta kuin nälkään. Rakas äiti, antakaa minulle anteeksi kaikki, mitä olen teitä vastaan rikkonut. Älkää surko minua. Ainoa toivomukseni on, että minun ruumiini siirretään kotipitäjäni Luumäelle. Kyyneleet vuotaa. En jaksa enempää kirjoittaa. Jääkää hyvästi! Allekirjoitus. Tuskin kirjeen viimeinen rivi oli ehditty lukemaan, kun vastapäätä olevan päävahdin portin saranat narisivat. Väsyneen lahustavin askeleen astui portista ulos nuorukainen, tuskin 18 vuoden ikäinen. Nuorukaisen jäljessä käveli kaksi riihimäkeläistä pyöveliä. Tihrusilmainen ja leveälieristä tummaa hattua käyttävä synkän näköinen mies, lehmus ja varovaisten pyövelien kiväärien piiput olivat suunnatut uhrin selkään parin jalan etäisyydestä. Hiljalleen liikkui surullisen näköinen kulkue. Se suuntasi matkansa esikunnan ja metsän puoleista vankileirin porttia kohden. Ennen kuin porttia heidän jälkeensä oli kunnolleen suljettu, kuului kaksi laukausta kenenkään ei tarvinnut kysyä laukausten tarkoitusta. Ne puhuivat itse puolestaan selvää ja armotonta kieltään. Tapausta seuranneet miehet istuivat hiljaa ajatuksiinsa vaipuneina. Luku, henala, valkoinen vankila helvetti. Antaantuminen Lahden luona. Taistelut Lahden omistamisesta olivat tauonneet. Punainen armeija oli antautunut kansainvälisen lahtariarmeijan armoille. Punakaartilaiset joutuivat vangiksi, vain muutamien onnistuessa päästä pakenemaan. Valkoiset voittajat saksalaisine kätyreineen iloitsivat voitostaan, kerskuen saaneensa 80 000 vankia. Lukutavattomasti liioiteltu, von der Goltz puhuu 25 000 vangista. Katso lukua, lahtarien ulkomainen apu. Oliko vankeja voittajien ilmoittamaa määrää, sitä en voi mennä vakuuttamaan, mutta otaksukaamme, että niin oli. Herralan asemalla, ensimmäinen asema lahdesta länteenpäin, oli useita junallisia sotapakolaisia, miehiä, naisia ja lapsia, jotka kaikki joutuivat sotavankeuteen lahteen. Vangiksi joutuneiden lukumäärä oli kaikessa tapauksessa hyvin suuri, sillä lahdessa olivat kaikki koulurakennukset viimeistä sijaa myöten täynnä, samoin ollut tehdas ja valimo. Kun sittenkään eivät kaikki vangit mahtuneet näihin tilapäisiin vankiloihin, sijoitettiin heitä tuhat määrin kaupungin laidassa olevalle Felmannin pellolle. Muurin muodosti kiväärimiehistä muodostettu ketju tykkeineen ja kuularuiskuineen. Loput vietiin Hennalan kasarmeihin. Veriorgiat alkavat. Ensimmäinen tehtävä, johon valkoiset valloittajat ryhtyivät, oli vankien ryöstäminen ja murhaaminen. Saksalaiset olivat mestareita taskujen tyhjentämisessä, mutta tolkuttomassa murhaamisessa jäivät suomalaisista aseveljistään huimasti jäljelle. Päivittäin kuljeskeli isäntämiehiä ja herraskekkuleita etsimässä vankien joukosta uhreja. Felmannin pellolle kasatussa joukossa oli paljon perheitä, pakolaisia. Sydäntä viiltävää oli nähdä, kun perheen jotakin läheistä omaista lähdettiin viemään aseellisten miesten välissä vähän kuulusteltavaksi. Tavallisesti ei kukaan viedyistä palannut omaistensa luokse. Nimen yhtäläisyys, yhdennäköisyys, vieläpä pukukin, sotilassinelli, oli riittävä syy aiheuttamaan ampumisen. Jos nainen tavattiin miehen pukimissa, aktiivisessa rintamapalveluksessa olleet naiset käyttivät miesten pukuja, niin hänet talutettiin metsän laitaan ja ammuttiin muitta mutkitta. Näyttikin aluksi, että verihurtat oikein nauttivat saadessaan ampua naisia. Kuinka paljon naisia ammuttiin Lahdessa sitä ei tiedä ampujat itsekään, mutta satoja niitä kaikessa tapauksessa on ollut. Punaiset olivat taistelujen aikana tavanneet kaksi vakoojaa ja ampuneet heidät. Vakoojien ruumiit oli kuljetettu Lahteen ja omaiset olivat niitä säilyttäneet. Lahden valloituksen tapahduttua sitten vietettiin juhlalliset hautajaiset. Oli tehty sellainen päätös, että juhlan ylennykseksi on tapettava 20 punikkia. Jostakin tuntemattomasta syystä toivatkin hakijat vain 17 punikkia, ja kun puuttuvan määrän hankkiminen olisi tuottanut hidastusta, pyhälle toimitukselle tyydyttiin ampumaan nämä 17 punikkia vakoilijoiden autuudeksi. Kerrottiin, että saksalaiset olivat tehneet sellaisen sopimuksen, että he saavat ottaa sotakorvauksen valloittamiltaan alueilta. Kellot, rahat, vaatteet kengät, sormukset, kaikki heille kelpasi, ja vielä kesäkuulla oli kymmeniä vankeja tekemässä saksalaisille kirstuja ja laatikoita, joilla he kuljettivat sotasaaliinsa omalle maalleen. Ennen lopullista romahdusta olivat punakaartilaiset lähettäneet rauhanneuvottelijoita vihollisen luokse sopimaan antautumisehdoista. Neuvottelijat olivat selvillä tehtävästään ja sodanaikaisten aikaisten tapojen noudattamisesta. Valkoinen lippu liehuu neuvottelijajoukon ensimmäisillä. Ammunta lakkaa. Vihollinen sallii joukon lähestyä. Kun he ovat äänen kuuluvilla. Huutaa joku valkoinen, seis. Mitä haluatte? Kun neuvottelijat ilmoittavat asiansa, vastataan siihen pirullisesti nauraen ja komennetaan kuularuiskut paukkumaan. Kaikki neuvottelijat, 46 miestä, tuhoutuvat siihen paikkaan. Tapahtumapaikka kaupungin laidassa olevalla Teivaan mäellä on myöskin täten murhattujen hautapaikka. Esimerkit riittänevät. Kaikkiaan lasketaan näissä veriorgioissa tapetun yli 2000 ihmistä, joukossa satoja naisia ja alaikäisiä poikia. Mutta kauheampaa tuli vielä seuraamaan. Ampumalla tappaminen on sittenkin inhimillisempää kuin kuoleminen rääkkäyksiin, nälkään ja tauteihin. Henala. Kun voiton hurmiossa olevat verihurtat olivat saaneet tulisimman verenhimonsa tyydytettyä, siirrettiin loputkin vangeista Hennalan kasarmeihin. Hennalan kasarmit ovat venäläisten rakennuttamat vuonna 1912 ja tarkoitetut sotilaskasarmeiksi. Tällä paikalla on aikaisemmin sijainnut Hennala-niminen talo, jolta Venäjän valtio osti tarvitsemansa maa-alan. Varsinaisen kasarmialueen pinta-ala on noin kolme tai neljä neliök. Kasarmit olivat vielä 1918 keskeneräisiä, ainoastaan kaksi isompaa miehistökasarmia, numerot 23 ja 24 ja muutamia upseerikasarmeja oli jollaisessakin asuttavassa kunnossa. Hennalan aluekartalle on merkitty kaikkiaan yli 60 rakennusta, mutta tähän lukuun on sisällytetty myöskin kaikenlaiset kaivot ja muut sellaiset. Varsinaisia asuttavia kasarmeja lienee parinkymmenen seutuvilla. Kirkko, joka vuonna 1918 oli keskeneräinen, kansliarakennukset, verstashuoneustot, varastorakennukset, neljä saunaa, kaksi sairaalaa, upseerikasino ynnä muut muodostavat loput mainitusta rakennusluvusta. Kaikki rakennukset ovat tiilistä muuratut ja melkein poikkeuksetta kaksi ja kolmikerroksisia. Miehistökasarmit ovat rakennetut savisille pelloille, kirkkokasarmialueen keskustassa olevalle mäentöräälle ja upseeri- ja aliupseerikasarmit metsikköön raivatuille aukeille. Kasarmien suunta on pohjoisesta etelään. Kasarmialueen pohjoispäässä on hautakappeli ja hautausmaa melkein raivaamat omassa hongistossa ja vähän loitompana näistä ampumamaneesi. Leirialueen pohjoispään editse mutkittelee keväisin vuolas Porvoonjoki. Tälle leirialueelle sijoitettiin noin 20 000 punaista, miestä ja naista. Verta, yhä vain verta. Kun kasarmit olivat täyttyneet vinttejä myöten ja vangit saatu piikkilanka-aidan sisäpuolelle, alkoi uusi veren vuodatus. Nyt ryhdyttiin jakelemaan ansaittuja rangaistuksia. Verihurttien kenttäoikeus istui kasarmissa 26 sairaala ja jakeli tuomioitaan toukokuun alkuviikkojen aikana. Tuomiot olivat lyhyitä, ammuttava. Täten tuomitut kuljetettiin kasarmi viisi takana olevaan metsikköön ja ammuttiin. Ammuttavat kuljetettiin viiden, kymmenen jopa 20 joukoissa puolialaastomiksi ryöstettyinä. Eräänäkin päivänä karttui ammuttavia 70. Tähän samaan metsään ammuttiin eräänä toukokuun alkupäivänä 152 naista. Naiset olivat riisutut alasti, useimmat olivat olleet miesten puvuissa ja raiskauksien ja rääkkäyksien jälkeen heidät ammuttiin yhdeksi lihalajaksi. Heidät silvottiin kuularuiskuilla ja kuopattiin paikalla olevaan suohon. Samaan kasarmiin, jossa kenttäoikeus jakeli tuomioitaan, oli teljetty muuan Larsson niminen pariskunta. Molemmat olivat vielä nuoria ja tekivät sivistyneen vaikutuksen. Kenttäoikeus tuomitsi miehen ammuttavaksi. Tämä koski vaimoon niin, että hän tuli mielenhäiriöön ja tahtoi hypätä akkunasta alas, kun miestään lähdettiin viemään ammuttavaksi. Tapauksessa saapuvilla olleet kertoivat puolisoiden eron olleen järkyttävän katsella. Vaimo joutui suorastaan hysteeriseen tilaan ja kamppailessaan lahtarien kanssa repeytyivät hänen vaatteensa. Hän tahtoi seurata miestään. Hänen hysteerinen tilansa jatkui vielä seuraavanakin päivänä, ja hän pyysi edelleen päästä miehensä luokse, ja vietiinkin, alastomana, rääkättynä hänet ammuttiin samaan metsikköön kuin miehensäkin. Tuohon samaiseen suohautaan on kätketty Ali Aaltonenkin. Punakaartin johtomiehiä ja etevä strategikko. Hänen oli ensin onnistunut päästä pakenemaan vainoijaan, mutta joutui villähden asemalla kiinni ja tuotiin Lahteen ja sieltä alaan. Majuri Kalmin näyteltyä häntä kasarmi viiden pihassa oleville vangeille, hänet kuljetettiin metsikköön ja ammuttiin. Kerrottiin, että Kalmi itse olisi suorittanut ampumisen. Kuinka paljon ruumiita tuo hauta kätkee, sitä ei tiedä kukaan, ei edes tuomioistuin itse. Tein vuonna 1922 matkan Lahteen ja kävin tarkastelemassa Lahtipoikien verisiä jälkiä. Hauta sijaitsee aivan kasarmialueen vieressä metsikössä. Se on teen muotoinen. Toinen haudoista on noin 40 metriä ja toinen, joka yhtyy edelliseen, noin 20 metriä pitkä. Paikalla on nähtävästi ollut aikoinaan suohauta ja sen täyttivät lahtarit tapettujen työläisten ruumiilla. Vaikka olikin keskikesä, kun paikkaa tarkastelin, oli se löyhkäävän likaisen veden peitossa. Veden oikeammin liejun pinnalle palppuilee rakkuloita ikään kuin syvinä huokauksina. Vaikka on laskeutunut ja aitaamaton, eikä maanomistaja ole suostunut siihen, että kuoppa kunnolla täytettäisiin, vielä vähemmän, että sille nostettaisiin kumpu. Metsää käytetään karjan laidunmaana. Hauta puhuu kammottavassa alastomuudessaan hirveää kieltä valkoisten verihurttien pohjattomasta verinälästä ja vuosia kestävästä koston hautomisesta. Nälkään tappaininen. Jo ensimmäisestä päivästä alkaen saivat vangiksi joutuneet kokea, että jos säästyikin ansaitulta tuomiolta, niin kohtalona oli vieläkin kauheampi, nälkäkuolema. Kun vangit olivat vielä Lahdessa, ei heille annettu syötävää, ja Hennalassa ei asia suinkaan parantunut, ruokaa annettiin vasta kolmen vuorokauden kuluttua. Kasarmissa 23, jonne tämän kirjoittaja aluksi joutui, jaettiin ruokaa myöskin viiden muun kasarmin vangeille. Kerran päivässä annettiin jonkinlaista soppaa, jonka pääasiallisimman osan muodosti vesi, jossa oli seassa niin sanottua kalliokalaa ja joskus tapasi seoksessa merkkejä akanaisista jauhoista. Kalliokala, eli suolattu ja kuivat tulikokala oli pantu pataan ruotoineen ja nahkoineen, puhdistamatta ja liottelematta. Myöhemmin pantiin tähän sotkuun juuriksia, nekin pesemättä ja puhdistamatta, santaisina ja roskaisina. Annos oli puoli litraa, ja vaikka sitä olisi annettu millaisia määriä tahansa, ei siitä olisi kenellekään ollut hyötyä, sillä se oli ravinnoksi kelpaamatonta. Leipää, johon vilja oli jauhettu akanoineen ja roskineen, annettiin yksi kahdestoista osa leivästä. Se oli niin piikkistä, että se repi suoliston haavoille. Kun ruoka-annokseen lisätään suolainen silli, niin siinä on kaikki herkut. Sellaisella sapuskalla piti elää. Savosta syksyllä tuodut vangit nimittivät soppaa reuhkaksi. Kun pääasialliseksi ruoksi muodostui vain vesi ja silli, niin ei ole ihmettelemistä, vaikka nälkäkuolema sai seuralaisekseen vesipöhön, sairauden, joka ajetutti ensin jalat ja sitten vähitellen kohosi yläruumiiseen ja tappoi onnettoman helvetillisiin tuskiin. Vatsatauti oli yksi ravinnosta johtuvia tauteja. Moinen soppa, jota oltiin pakotettu syömään, tuotti poikkeuksetta ripulin ja kun sen sai, ei ollutkaan enää keinoja sen poistamiseen. Teen tuonnempana selkoa näistä vitsauksista. Nälkään kuoleminen ei liene kaikkein vaikeinta, kunhan ensin on sivuttanut niin sanotun ensimmäisen asteen, eli tottunut. Mutta siinäpä se onkin. Tupakkamiesten kesken ollaan normaalioloissakin valmiit pistämään tupakaksi, kun nälkä huutaa suolissa. Niinpä hen alassakin koettivat monet miehet tyydyttää kalvavinta nälkää tupakalla, mutta se itse asiassa oli lopun kiirehtimistä. Kun katselin ympärilläni olevia tovereita, jotka olivat nälkäkuoleman partaalla, pysyttelivät he viimeiseen asti jalkeilla eivätkä enää viimeisinä vuorokausina tunteneet nälän kalvavaa tuskaa. Kun sitten suolisto oli jo niin turtunut, ettei se enää ottanut vastaan ruokaa, oli kuolema nopeana, ja minä luulen, tuskattomana vieraana. Laihduttuaan sananmukaisesti luurannoksi ja silmien painuttua syviin kuoppiin oli katseessa pelottava, haudantakainen ilme. Kun olit vastakkain toverin kanssa, joka polki hennalan polkuja viimeisiä vuorokausia, niin katseensa, vaikka se olikin tähdätty suoraan silmiisi, tuntui katsovan ohitsesi ikään kuin tuntemattomaan kaukaisuuteen. Lukuisia olivat tapaukset, jolloin vangille oli tullut ruokapaketti, vasta heinäkuulla annettiin oikeus tuottaa omaa ruokaa, mutta jota hän ei enää kyönnyt syömään. Mainitsen tässä kuvaavan tapauksen. Kyröskoskelta kotoisin oleva Lindberg-niminen, jo vanhempi mies, sai ruokapaketin, jota hän ei pyrkinytkään syömään, ei vaikka kuinka olisimme kehottaneet. Ei minun nyt ole nälkä, vastasi hän kehotteluun. Hankimme maitoa ja koetimme puoliväkisin sitä hänelle juottaa, mutta tuloksetta. Kahden päivän kuluttua hän kuoli, ainakin näytti kuolleen. Eräs salovaara niminen mies, jostakin Turun seudulta, kuoli aivan viereiselleni lavitsalle ja, kuten näytti, ilman tuskia. Hänkin vakuutti, ettei tuntenut nälkää eikä kipua ja että hänellä oli niin hyvä olla. Mutta ei kulunut tuntia viimeisestä vakuuttelusta, kun hän jo makasi kuolleena. Esimerkkejä olisi vaikka kuinka lukuisasti, nämä riittäkööt. Pääasia on todistaa, että Hennalassa tapettiin sadottain työläisiä nälkään. Tapetaan, salaa ja julkisesti. Vaikka oli annettu määräys, että vankeja ei saa ampua ilman laillista tutkintoa ja tuomiota, eivät ampumiset silti loppuneet. Luettelen muutamia tapauksia valaisemaan valkoisen vankilan komentoa. Toukokuulla tapahtuivat lukuisimmat salamurhat. Niinpä kasarmi 24 ulkopuolella kiertävä vartija ampui pääkkunasta sisään, tappain miehen. Saman kasarmin ruokajonossa ampui vartija miehen, joka oli siepannut ylimääräisen sillin. Ammuttu ei kuollut heti, vaan uusitulla laukauksella lopetti ampuja miehen päivät. Toukokuun alkupäivinä meni muuan vanki kasarmi 26 kenttäkeittiön padanlaidasta kaapimaan siihen jähmettynyttä keitosta. Vahtisotamies ampui hänet varoittamatta. Ammuttu oli niin huonossa vaatetuksessa, että ainoastaan saappaat kelpasivat ampujalle. Ruumis haudattiin kasarmin läheisyydessä olevaan metsään. Loukokuun 23. päivänä komennettiin kasarmi 23 vangit ulkosalle riviin. Vankeja oli tuotu parina edellisenä päivänä Loviisasta ja sijoitettu mainittuun kasarmiin. Tapahtumapäivänä oli myöskin tuotu vankeja, ja nämä komennettiin päävahdin, kasarmi 22, seinustalle, aikaisemmin tuodut sijoitettiin 23 pituussuunnassa olevalle tielle. Kun vangit olivat asettuneet määrätyille paikoille, alkoi saapuvilla olevan vartija ja sotilasjoukon päällikkö ärjyä ja huutaa. Kuka ampui yöllä kasarmista kuularuiskun vartija? Kukaan ei vastannut, sillä ei tiedetty sellaista tapahtuneen. Kuularuisku oli asetettu kasarmien läheisyyteen siten, että sillä saattoi lakaista kumpaistakin kasarmia. Hyvä! Näytämme teille, että meillä on ankara laki. Astukoot kaikki Kyminlaakson miehet rivistä ulos. Noin 60 miestä erottautuu rivistämme, jossa on muutamaa vaille 300 miestä. Lahtarit neuvottelevat. Miehet komennetaan riviin takaisin. Oliko annos liian suuri? Ärjyntä jatkuu sitä raivokkaammin, ja siihen yhtyy kaikki saapuvilla olevat pyssymiehet, ainoastaan kasarmien välisellä töyräällä olevat kahdeksan tai kymmenen Mikkelin pataljoonan sotilasta ovat vaiti, mutta hypistelevät hermostuneesti kivääreitään. Sitten ärjyvä upseeri ilmoittaa, että joka viidestoista mies ammutaan, jollei ilmoiteta ampuja. Kun sellaista ei voitu tehdä, ryhtyi eräs parinkymmenenvuotias vuotias herrasnukki laskemaan ja erottamaan miehiä rivistä. Tapettavia karttui 18. Miltä tuntui seisoa sellaisessa rivissä, jossa kuolemaa tarjottiin sattumakaupalla? Kun nyt vuosien kuluttua tarkastelen muistiinpanojani ja kovistelen muistiluutani, niin palautuu elämys ilkeänä unena mieleeni. Olimme niin nälistyneitä ja kiusattuja, että jos sattuma olisi tuonut kuoleman vapauttajaksemme, olisi se tietänyt enempien kärsimysten loppumista. Olin selvillä alusta alkaen, että taas sen saa hennalan korpi uutta höystettä, mutta kuoleman pelkoa en tuntenut. Kaikki tuntui yhden Elämän jatkumisen mahdollisuus tai sen äkkinäinen katkeaminen eivät muodostaneet keskenään sellaista ristiriitaa niissä oloissa, että ne olisivat aiheuttaneet ajattelulle erikoisia tehtäviä. Olimme viikkokausia katselleet kuolemaa silmästä silmään sen hirveimmissä muodoissa ja tottuneet kuoleman ajatukseen. Hermosto oli ikään kuin turtunut, jolle mikään näkemys ei tuottanut yllätystä. Toisekseen olisi mestaus tietänyt enempien kärsimysten loppumista, se olisi tietänyt pikaista vapautusta epävarmuuden, nälkäkuoleman ja tautien infernosta, ja siksi ei uhkaava kuolema tuntunut järkyttävältä. Olin melkein rivin loppupäässä, kun laskeminen alkoi, ja ajattelin itsekseni, saa nähdä mikä numero minun osakseni tulee. 13. Onnettomuuden luku. Välähti aivoissani. Oliko minulle onnettomuudeksi, etten tule ammutuksi, hymähtelin itsekseni. Lahtarinuorukaisen laskiessa vankeja, tein sen havainnon, että hän luki 15 ja sieppasi riveistä joka 16. Laskuerehdys, joka toisille tulee kalliiksi, mutta sama kaiketi lienee kuka meistä ammutaan, ajattelin. Kun lasku on toimitettu, alkaa joku rivimme alkupäässä oleva nuorukainen puhua. Luulen, että toiset vangit kehottivat häntä. Minä heitin eilen illalla uuniin lattialaulutta roskaa ja roskien mukana oli luultavasti patruuna, kun uunista kuului paukaus. Milloin se tapahtui? Yhdeksän aikaan illalla. Ei se ollut se. Ampuminen tapahtui yhden aikaan yöllä. Joku aloittaa uudelleen keskustelun. Sen tulos on kohtalokas. Meidän joukkomme ei enää ole yhtä suuri kuin eilen illalla. Joukostamme vietiin tänä aamuna kaksi miestä päävahtiin. Upseeri komentaa kaksi sotamiestä hakemaan eristetyt, ja kun heidät vajaan kahden minuutin kuluttua on tuotu paikalle, asetetaan heidät ilman muuta kasarmin seinustalle se isomaan, ja sotamiehet komennetaan ampumaan. Toinen, pitempi miehistä huutaa, älkää Jesuksen nimessä ampuko, minä olen syytön. Kahdeksan kiväärin yhteislaukaus lopettaa enemmät huudot. Lyhempi mies seisoi tyynenä kiväärien edessä ja kaatui ääntä päästämättä. Toisen ammutun nimi oli Franssila ja toisen Fagerlund, kumpikin luultavasti Malmilta kotoisin. Lahtarit tyytyivät näihin kahteen uhriin sillä kertaa. Ne 18 palautettiin elämään. Kasarmi 23 ruokajonossa kesäkuulla sai uskiniminen vankinälän vaikutuksesta verensyöksyn ja kaatui kentälle. Eräs uhrin ystävistä meni auttamaan ja hoivaamaan kaatunutta. Sen huomasi lähellä oleva pesuniminen Savitaipaleelta kotoisin oleva vartija kohotti kiväärinsä ja ampui auttajan kuoliaaksi. 15. päivänä kesäkuuta, noin viiden aikaan aamulla, ampui eräs vartija kasarmi 24 kellosetin akkunasta sisään, jolloin neljä vankia kuoli ja yksi haavoittui. Laukauksen onnistumisen aiheutti se, että useita vankeja oli käymälässä ja verenjanoinen pyöveli ampui keskelle miesryhmää. Syyskuun seitsemäspäivän päivän vastaisena yönä ammuttiin kasarmi 23 lasisen oven kautta sisälle ja tuotti laukaus surman kahdelle miehelle. Yöllä 11.10. heräsivät kasarmi 23 vangit kolmen nopeasti toistaan seuraavan laukauksen paukkeeseen ja kuulien vinguntaan käytävällä. Heti laukausten vaiettua kuului kamalaa vaikerusta ja huutoa ja tuntui kuin ihminen olisi paiskattu permantoon. Samaan aikaan kuului vaikerusta toiseltakin taholta. Sanitääri, vanki, tulee paikalle ja vaikka ulkoovella seisova pyssyhurtta uhkaa ampua jokaisen, joka tulee käytävälle, menee sanitääri ja useita muita vankeja vaikerusta kohti. Näky oli sellainen, kuin oli osattu odottaakin, eräs vanki makasi lattialla lävitse ammuttuna ja verissään. Jo ensi silmäys riitti todistamaan, että ammuttu oli kuollut. Hiljainen valittaminen johti sanitäärin toisten uhrien luokse. Eräs vanki oli saanut kuulan reisilihaksiensa ja tuotti miehelle vaikeita tuskia. Kolmas kuula oli sattunut erään toisen vangin jalkaan, mutta oli haavoittuminen lievempää laatua kuin edellisen. Muistelen, että ammutun nimi oli Stolberg ja kotoisin ehkä Porvoosta. Hänelle saapui seuraavana päivänä postikortti, jossa koetettiin rohkaista ja lohduttaa häntä runoilijan sanoilla N. R. E. Alt Furbi. Viel uusi päivä kaikki muuttaa voi. Mainitsen vielä erään venäläisen välskärin tappamisen osoittamaan, että mielivalta oli Hennalassa lakina ja murhamiehet vartioina. Eräänä toukokuun päivänä tuli muutamia vartioita hakemaan mainittua välskäriä tutkittavaksi ja antoivat samalla tietää, että hänen päivänsä olivat luetut. Mies puhui sujuvasti suomea ja oli heti tolkulla kysymyksestä. Hän teki tänään eikä aikonut lähteä, jolloin hakijat alkoivat tuuppia häntä kivääreillään. Uhri teki äkkikäännöksen ja sieppasi lähimmältä pyssyhurtalta kiväärin kädestä ja alkoi huitoa sillä ympärilleen, saaden erään lahtarin keikahtamaan maahan. Syntyi epätoivoinen taistelu, joka päättyi siten, että välskäri ammuttiin kentälle kuoliaksi. Esimerkit riittänevät. Asuntokurjuus. Asunnot olivat kurjat. Olen jo maininnut, että akkunat olivat melkein kaikista murjuista rikki, ja taivaan tuulet puhaltelivat ja vinkuivat lautaisissa sisäseinissä. Laitoksella ei ollut antaa sänkyjä, ei sänky, eikä muitakaan vaatteita, miesten täytyi olla samoissa tamineissa yötä ja päivää. Puhtaudenpito oli melkein mahdotonta, kun ei ollut välineitä sellaiseen. Miehet nukkuivat pelkällä asfalttipermannolla kivi- tai halkopään alusena. Vasta syyspuolella kesää ryhdyttiin rakentamaan puisia makulavitsoja, mutta niistä ei kurjuus oikeastaan lieventynyt yhtään, sikäli vain paheni, että tuoreista laudoista kyhätyt lavitsat olivat luteitten ja täitten erinomaisia tyyssioja. Lavitsat olivat kolmikerroksisia ja monisairas oli kovan edessä kiivetessään parvelle. Tämän kirjoittaja asui kesän sellaisessa murjussa, jonka lattian pinta-ala oli 6 kertaa 7 metriä ja tälle alalle oli sijoitettu 64 miestä. Miehistökasarmit numerot 23 ja 24 ovat noin 100 metrin pituisia kaksikerroksisia rakennuksia ja rakennetut alkuaan yhdeksi aukeaksi, mutta sittemmin lautaisilla seinillä jaettu pienempiin huoneisiin. Klosetit ovat rakennuksen päissä. Upseerikasarmit ovat kolmikerroksisia ja sisältävät kolmen huoneen ja keittiön huoneustoja. Päävahti on kaksikerroksinen ja sen alakerrassa on 12 pientä selliä ja kaksi isompaa huonetta, yläkerta on rakennettu kansliahuoneistoksi. Sellien pinta-ala on kaksi ja puoli kertaa neljä metriä ja sellaisiin selleihin ahdettiin 12kin miestä. Majaillessa syyskesällä päävahdissa olin siinä onnellisessa asemassa, että sain asua puhdistajien sellissä, jossa oli vain kahdeksan miestä. Kun tuomioistuimet alkoivat toimintansa, eristettiin tuomiolle huudetut kuutoseen, matkailijakotiin, kuten sitä sanottiin. Siellä oli niin paljon tuomittavaksi haalittua joukkoa, että kaikki käytävätkin olivat ihan täynnä. Yöt olivatkin kauheimmat. Päivällä sentään sai olla avarahkolla pihamaalla sairaalat, lahtihuoneita. Oli luonnollista, että sellaisissa oloissa ja niin lukuisan vankijoukon keskuudessa sairaustapaukset olivat hirvittävän lukuisat. Kesällä, jolloin vangit olivat luetut ja numeroidut, oli Hennalassa yli 13 000 vankia. Oikeastaan voi hyvällä syyllä väittää, ettei tuossa joukossa ollut ainoatakaan, jota olisi saattanut sanoa terveeksi, kaikki olivat ainakin puutteellisen ja epäterveellisen ravinnon näännyttämiä. On laskettu, minä puolestani pidän lukua liian alhaisena, kuuden tuhannen työläisen luiden vaalenevan heimalan korvessa. Kasarmissa 25, joka oli muodostettu sairaalaksi, oli sairassioja 130 täysimmillään ollessa. Silloin, kun se sairaalaksi muodostettiin, ei siellä ollut minkäänlaisia vuodevaatteita, ainoastaan rautaiset sängyt ja niissä puiset lavitsat. Vasta heinäkuulla järjestettiin sairasvuoteet, jotka muodostivat Olkinen patja ja Tyyny, Lakana ja Viltti. Varsinainen sairaalarakennus on Kasarmi 26 ja siellä lienee ollut tilaa noin parille sadalle potilaalle. Sinnekin hankittiin vuodenvaatteet vasta myöhemmin. Tässä sairaalassa ottivat lääkärit vastaan potilaita. Lääkkeistä oli puute, ainakaan niitä ei riittänyt vangeille. Opiumia annettiin sekä tippoina että pulverina. Aspirinia oli jonkun verran, mutta ei läheskään riittävästi. Jos venäläisiltä ei olisi jäänyt kasarmiin kiniiniä, olisivatkin lääkeaineet supistuneet edellä mainittuihin. Kiniinia oli sangen huomattavasti ja se pelastikin monen punikin kuumeen kourista. Sidettarpeita ei myöskään ollut riittävästi, alussa ei nimeksikään. Kaikenlaisia rättejä ja riepuja käytettiin sidettarpeina vasta 1919 kesällä, jolloin suurin osa elonjääneitä vankeja oli siirretty Riihimäelle, oli riittävästi sidetarpeita. Opiumi, morfiini, kiniini ja peräruiske olivat Hennalan sairashoidon tyypillisimmät lääkkeet ja lääkitsemiset. Kesällä raivosi vankileirillä tulirokko ja espanjan tauti. Tulirokkosairaita varten perustettiin eräästä kolmikerroksisesta kasarmista tulirokkosairaala. Varsinaisten sairaaloiden ohella oli kummassakin isossa kasarmissa oma sairaalansa, jossa hoidettiin lievemmin sairaita. Nämä sairaalat lopetettiin, kun murhat, tappamiset, nälkäkuolema ja taudit olivat tehneet riittävän suuria aukkoja vankien riveihin ja sairaaloihin. Minun käsitykseni on, että useimmat kuolemantapaukset aiheutti riittämätön ja ravinnoksi kelpaamaton ruoka, mutta tarkastellessa alastomia ruumiita, joita kuljetettiin hautausmaalle avonaisilla rattailla, huomasi ruumiiden olevan kolmenlaatuisia, yksi osa oli äärettömän laihoja, osa tavattomasti turvonneita ja osa mustia kuin neekerit. Mustaan rokkoon kuolleita, sanoivat vangit. Ruumiit silvotaan. Erään toverin muistiinpanoista lainaan hänen näkemyksiään Henalasta. Ruumiiden raateleminen näytti olevan herrojen mielityötä. Niinpä ollessani sairashuoneella vesijohtoa korjaamassa näin siellä vannahuoneessa, kylpyhuoneessa, erään ruumiin, jonka oikeaan käteen oli kiinnitetty paperilappu, johon oli kirjoitettu, tuhannes, lehtikangas, Helsinki. 21-vuotias. Kun tarkastelin toverini kanssa ruumista, niin huomasin, että vainajan oikeassa kupeessa oli noin 6 senttimetriä pitkä ja ehkä 10 senttimetriä syvä pistoaseen tekemä haava, josta pursusi hyytynyttä verta lattialle. Samoin aikaisemmin keväällä, kun kävin ruumisliiterissä kasarmi 52 luona, laskin siellä olevan 124 alastonta, kauhean näköistä ruumista, joista toiset olivat kamalasti silvottuja eräältä oli vatsat revitty auki ja sisälmykset viety pois. Keskellä huonetta oli noin 60 senttimetriä leveä verentahraama pöytä, jonka päällä raatelemistyö nähtävästi oli suoritettu. Sementtipermannolla oli paksulta hyytynyttä verta. Menettely lienee tarkoittanut anatomisia tutkimuksia, mutta se tapa ja se epäinhimillisyyttä uhkuva into, jolla nuoret koulupoikaset iskivät puukkonsa työläisvainajien ruumiiseen, oli omiaan ilmaisemaan, että tutkijoissa kiehui viha ja koston tunne työläisiä kohtaan. Sairashoito ja sairaiden kohtelu oli sanoin kuvaamattoman kurjaa ja ihan tosissaan joutui itseltään kyselemään, että ovatko nuo valkoiset hirviöt ihmisiä vai petoja. Lääkärit osaksi lahtareita. Leirin ylilääkärinä toimi kaiken sen olemassaoloajan John Vitali Lahdesta. Minä jouduin hänen kanssaan henkilökohtaiseen kosketukseen ja kokemukseni perusteella vakuutan, ettei hän pienimmälläkään tavalla asettunut pelastamaan hoidettavakseen uskottuja vankeja. Hän päinvastoin asettui vastustamaan kaikkia pyrkimyksiä vankien kurjan tilan kohottamiseksi. Hänestä yksinomaan riippui, saiko vanki tuottaa itselleen ruokaa vankilan ulkopuolelta. En tiedä hänen kenellekään antaneen oikeutta tuottaa ruokaa, vaikka vangin terveys riippui juuri ruoasta. Tuo lääkärivalansa unohtanut vitivalkoinen mies alkoi sentään loppupuolella leirikautta suhtautua hieman huomaavammin vankeihin, vaikka ei asettunutkaan ehkäisemään esimerkiksi johtaja Lansen juopottelurötöksiä. Vitalilla oli useita apulaisia. Niistä on mainittavin tohtori Vallenius, joka oli melkein kaikissa mestauksissa saapuvilla tarkastamassa lähtikö punikista henki. Kuvaavaa on, että mestatun vastustajan ruumiillekaan ei annettu rauhaa. Tohtori Valleniuksen ollessa mestauksissa saapuvilla eivät pyövelit saaneet ampua mestattavaa päähän, sillä tohtori kokosi mestattujen päät ja lähetti ne luultavasti Helsinkiin. Kerrankin, kertoi sairaalassa toimessa oleva vankit Homasson, oli tohtorilla huoneessaan 12 ammutun työläisen päätä laatikkoihin pakattuna. Sama vanki, joka ammatiltaan oli apteekkari, kertoi, että Vallenius myöskin kokoili sairashuoneella kuoleiden vankien sydämien niin sanottuja imusuonia, joita hän myöskin lienee lähettänyt Helsinkiin. Kun kuolema näytti jossakin vangissa tekevän tuloaan, oli asiasta heti ilmoitettava tohtorille. Imusuoni oli leikattava heti kuoleman tapahduttua tai ainakin puolen tunnin kuluttua siitä, muuten ruumis ennätti kangistua. Kun tohtori luuli kuolevan vetäiseen viimeisen henkäyksensä, Kaise jo kuoli, hyökkäsi hän heti ruumiin kimppuun puukkoineen ja leikattuaan haluamansa kappaleen hän hymähti, nyt varmasti kuoli. Kerrottiin myöskin, että Vallenius olisi antanut niin sanottuja, viimeisiä ryppyjä, mutta Thomasson arvelee huhun johtuvan siitä, että ankaria tuskia kärsiville sairaille annettiin morfiinipistoksia. Apulaislääkäri Suksdorfin kerrottiin olleen punaisille suosiollisen ja sen vuoksi joutuneen valkoisten epäsuosioon. Kandidaatti Vannas ei liene intoilut erikoisella valkoisuudellaan, mutta tuskin lienee tehnyt vankien hyväksi mitään erikoisempaa, ei ainakaan sellaista kerrottu. Valleniuksen erottua toimestaan tuli leirille kaksi naislääkäriä, joista Paasosen kerrottiin olleen ainakin yhdessä mestauksessa saapuvilla. Mäkelän kerrottiin olleen mestarin parantelemaan vartioiden sukupuolitauteja. Hän kulki leirillä pyssysepän nimellä. Väriström oli vanha mies, josta ei ollut enää mihinkään. Parkkisen kanssa en joutunut tekemisiin enempää kuin toistenkaan kanssa. En kuullut häntä kenenkään kiittävän enkä moittivan. Hoitajattaret, sun fliirun, sun flaarun. Ensimmäisenä ylihoitajattarena toimi Snell. Kun olin kerran tilaisuudessa seuraamaan hänen hoitoaan, huomasin, että hän tiesi itsekin olevansa ylihoitajatar. Hänen kintereillään juoksenteli eräs upseeripukuinen ritari ja yhdessä tämän kanssa Snell suunnitteli lääkkeitä potilaille. Kun minä jouduin parin pakeille sairauteni vuoksi, sanoi maskuliini heilalleen, mitä me syötämme tolle punikille, annammeko vaikka tota. Remakasti nauraen suostui hoitajatar ehdotettuun lääkkeeseen ja tota minulle sitten annettiin. Minä en kuitenkaan siitä huolinut ja meille tuli kiivas sananvaihto Upseerin kanssa. Selviydyin sentään tästä lempivästä parista pahemmitta kommelluksitta. Snellin jälkeen sai ylihoitajattaren toimen savolainen neitsyt Heimonen, joka aunuksen nostattamisen aikana meni heimoveljään hoivaamaan. Hän asui yhdessä hoitajatar Simeliuksen kanssa ja leirin silloinen johtaja Väinö Lans oli heidän ainaisena vieraanaan. Tälle veteraanille juottivat nämä vaaralliseen ikään päässeet neitsykäiset kaikki alkoholille tuoksahtavat lääkeaineet. Kerrankin tuotiin sairashuoneelle 16 litraa alkoholia sairaita varten, mutta lienee se yksinomaan lansen suolien kautta haihtunut ilmaan. Kumpi impyöistä oli lansen sydäntä lähinnä, ei ole meidän arvattavissa, mutta Heimonen näytti tykkäystään julkeammin, kun taas lans näytti taittuvan Simeliuksen eduksi. Uuden vuoden yönä, muistaakseni, sattui tapaus, joka herätti vankien keskuudessa kiusallista huomiota. Silloin näet sairaanhoitajattaret ja sairaalassa toimessa olevat punaiset, sanitäärit ja putsarit lähtivät huviajelulle laitoksen hevosilla. Lienee karttunut 6-8 hevoskuormaa ja tämä karavaani kierteli aina lahtea myöten. Jälkiselvittelyssä ajettiin retkeen osallistuneet vangit yhteiskasarmeihin, kun sen sijaan hoitajattarille ei liene tullut muuta kuin muistutus. Vangit yleensä ottivat sairaalassa toimineiden toverien menettelyn moitittavalta kannalta, se tuntui liian pitkälle menevältä veljeilyltä lottalaisten kanssa. Samoin pidettiin vankien ja hoitajattarien sekahedelmäkuoroakin laulukuoroa tarpeettomana ja sopimattomana. Verta, vieläkin verta. Hennalassa säilytettävien vankien päiden varalle Lahteen sijoitetut valtiorikosoikeudet aloittivat istuntonsa useissa eri paikoissa. Ensimmäiset vangit olivat olleet punnittavina ja havaittu, että useat ansaitsivat kuoleman suuri osa elinkautisen ja loput monivuotisen vankeusrannaistuksen. Panimme merkille, että tuomiot helpotuivat ajan kuluessa niin, että syksyllä joku onnellinen saattoi päästä ehdonalaiseen vapauteenkin. Mutta tavallisesti palasi tuomiolle viety joukko yhtä lukuisana kuin oli lähtenytkin. Kun oli tuttu tuomari pääsin elinkautisella, oli tavallinen tervetuliaishuudahdus odotteleville tovereille. Vaikka olikin monet kovat koettu kesän kuluessa, ei sittenkään tahdottu uskoa, että tuomiot pitäisivät paikkansa. Luultiin jo valkoisten tyydyttäneen verianonsa ja lisäksi arveltiin, että nyt, kun tuomarit istuvat oikeutta ja ymmärtävät, että verta on jo vuodatettu liiaksikin, niin ei enää verenvuodattaminen uusiinnu. Sellaisilla hurskailla toiveilla lohduteltiin kuoleman tuomion saaneita. Mutta eivät lahtarit leikitelleet kanssamme. Tuomitut eristettiin eri kasarmeihin, kuolemaan tuomitut päävahtiin ja toiset ykköseen, kolmoseen ja niin edelleen, kunnes koko vankijoukko oli tuomittu. Pyövelit toimivat, Kuinka monta vankia Lahdessa tuomittiin kuolemaan, sitä en tiedä, mutta paljon niitä täytyi olla, kun Hennalassa ennätettiin ampua 32 vankia. Toisia kuolemantuomioita muutti valtiorikosylioikeus elinkautisiksi vankeusrangaistuksiksi ja osa tuomioista jäi täytäntöön panematta annetun kiellon perusteella. Ensimmäisessä erässä vietiin ammuttavaksi kolme, toisessa viisi, kolmannessa kuusi, neljännessä kuusi ja viidennessä kaksitoista miestä ampuminen suoritettiin hautausmaalla hautakappelin seinustalla kello kuuden aikaan aamulla. Syyskuun seitsemäs päivänä toimittivat ampumisen sotamiehet, mutta saman kuun 25. päivänä he kieltäytyivät ja silloin täytyi vartijoista muodostaa erikoinen pyövelisakki. Sinä päivänä, jolloin sotamiehet kieltäytyivät, piti ammuttamaan muistaakseni viisi miestä, mutta lykkääntyi ampuminen iltapäivään, jolloin riittävä määrä aktiivisia lahtareita saatiin haalituksi kokoon. Mestauspäivän edellisenä iltana eristettiin kuolemaan tuomitut päävahdissa koppiin numero seitsemän, kuoleman koppiin, ja pappi ja lääkäri kävivät tutkimassa täpettävien valmiutta. Minä en tiedä kenenkään tarvinneen kummankaan herran apua. En saanut tietää kaikkien mestattujen nimiä, joten seuraavasta luettelosta puuttuu viiden ammutun nimet. Ei ole myöskään tiedossani minä päivänä teloitus toimitettiin. Luettelo on seuraava, Kalle Kosti Kanerva Loimaalta, Juho Koskela Helsingistä, Matti Järvinen Kotkasta, Lauri Martin Hyvinkäältä, Akseli Ruut Joutsasta, Eino Emil Leppä Hauholta, Otto Lehtonen Hauholta. Ivar Vilander Valkomista, Hugo Salonen Helsingistä, Ferdinand Wilhelm Heino Kiikasta, Evert Virta Helsingistä, Otto Mäenpää Kotkasta, E. Suikel Herralasta, Werner Silman Ruovedeltä, Ilmari Reunanen ja Toivo Salminen Kylmäkoskelta, Veljekset Johan ja Yrjö Palmunen Ulvilasta, Vilho Oksanen Perniöstä, Heikki Mikkola Huittisista, August Viktor Wiklund Lohjalta. Arturi Harjunastolasta, Johan Glad Lohjalta, Äberg Hyvinkäältä, Lauri Lahtinen Hyvinkäältä ja Virtanen Lohjalta. Päävahdissa oli lisäksi parikymmentä muuta, joilla oli vahvistettu kuolemantuomio ja jotka olivat saaneet tuomionsa joko Lahdessa tai muiden paikkakuntien oikeuksissa, mutta heidän tappamistaan ei pantu toimeen Lahdessa, vaan heidät siirrettiin Viipureen. Mistä syystä siirto toimitettiin, siitä ei ole tietoa, mutta monenlaisia arveluja se herätti vankien keskuudessa. Viipurissa ennätettiin vielä ampua seuraavat vangit ennen kuin virallinen tappaminen lopetettiin. Kalle Höglund Viipurista, Gustav Adamson Valkomista, Abel Sepponen Kymistä, Thure Fagerström bilnäisistä Emil Koski Halikosta, Kalle Sinivuori Högforsista, Juho Salimäki Hattulasta, Kustaa Virtanen Hyvinkäältä, Artur Lindholm Hangon maaseurakunnasta ja Sulo S. Salmi Sipoosta. Viipurissa olivat tietenkin paikalliset tuomioistuimet paukutelleet kuolemantuomioita ja paikalliset lahtarit panneet ne täytäntöön. Lokakuun 11. päivänä toimitettiin Hennalassa viimeinen virallinen teurastus, jolloin vietiin tapettavaksi 12 työläistä. Oli kolea aamu. Edellisenä päivänä olimme kuulleet, että ampuminen tapahtuisi seuraavana päivänä. Oli otaksuttavaa, että ammuttavat vietäisiin asumamme kasarmin 23 ohitse ja siksi olimmekin varuillamme. Kello kuusi aikaan vaeltaakin joukko kasarmimme ohitse tapettavia on kuusi ja saattajia ainakin kaksi kertaa niin paljon. Toiset kuusi tapettavaa oli viety toista tietä mestauspaikalle. Hirvittikö lahtareita viedä kaikki kaksitoista yhdessä sakissa? Sitä aamua en unohda milloinkaan. Tiesimme odottaa ja olimme avanneet akkunat saadaksemme paremmin seurata kuolemaa kohti kulkevien tovereittemme viimeistä matkaa. Eräs täpettävistä, vanha mies, on kietaissut niinimaton hartioilleen suojatakseen itseään kylmältä. Tunnen joukosta F. Heinon, kiikoisista. Hän kulkee pystyssäpäin, takitta, rintapaljaana, uhkuen nuoruutta ja voimaa. Saavuttuaan kohdallemme hän huomaa tuttuja akkunassa, kohottaa kätensä ja huutaa raikuvalla äänellä, eläköön vallankumous. Me vastasimme ja aloimme laulaa marselieisiä. Joukko loittonee, katoaa näkyvistämme ja me jäämme jännittyneenä odottamaan kuuluvatko laukaukset asuntoomme asti. Sellissä vallitsee kammottava hiljaisuus ikuisuudelta tuntuvien minuuttien kuluessa. Sitten, hajanainen yhteislaukaus kuuluu ja tuon tuosta yksinäisiä laukauksia. Verikoirat rääkkäävät uhrejaan. Sydän on jäykistyä petomaisen julmasta verileikistä. Pidämme yksinkertaisen hartaushetken pyövelien käsiin sortuneiden toveriemme muistoksi. Näitä kuutta mestattavaa olivat saattamassa muun muassa vartijat Kalle Lahtinen, Äkerman, Meriläinen, Malinen ja Manninen. Nämä tunnettiin, vaikka kaikki saattajat olivatkin nostaneet kauluksensa pystyyn ja vetäisseet lakit silmilleen. Häpesivätkö pyövelit ammattiaan? Keitä olivat ampujat? Mestattavia saattamassa olleet vartijat väittivät, että he eivät olleet ampumassa ja että ammunnan toimittivat vapaaehtoisesti pyövelin virkaan ryhtyneet toverinsa. Varmuudella tiedetään, että ainakin seuraavat vartijat olivat ampumassa Emil Hakala-Sysmästä, Lonka Vehkalahdelta, Äkerman, Mynttinen, Rantasen veljekset-Sysmästä, Karikoski, Lappalainen, Nikkinen, Eero Kauppila, Kalle Lahtinen Lahdesta, Korhonen ja Manninen on mahdollista, että vartijat vuorottelivat pyövelin virassaan. Ampujia on kaikessa tapauksessa ollut useampia kuin edellä on lueteltu. Vartija Grönholm kertoi kerran, että hän meni salaa seuraamaan ampumista. Silloin oli muun muassa Ilmari Reunanen ammuttavien joukossa. R ei kuollut ammutusta laukauksesta ja hänelle täytyi osoittaa armoa ampumalla uusi kuula ruumiiseen. Kun ampuminen oli toimitettu, hyökkäsi tohtori Vallenius uhrien kimppuun ja irroitti heidän päänsä tieteellistä tutkimista varten. Kontra bonos mores. Vastoin hyviä tapoja. Leirin johtajat. Ensimmäisenä johtajana oli lahtelainen asioitsija ja kulasi Kalle Viljanen. Miikkonen, jonka suurimpana nautintona oli vankien tapattaminen ja rääkkääminen. Hänen omalla tunnollaan lienee kansalaissodan jälkiselvittelyjen aikana tehtyjä murhia enemmän kuin kenelläkään toisella asioitsijalla. Päästäkää se helvettiin, oli hänen sotalaulunsa. Hän kävi kasarmeilla omin käsin pieksämässä vankeja. Kerrankin näin hänen lyövän erästä poikasta tuuman vahvuisella laudalla päähän, niin että lauta katkesi ja poika pyörtyi. Hänen aikanaan toimitettiin edellä luetellut joukkoteurastukset ja rääkkäykset. Tuohulikaanimielinen ja halveksittu mies ei pienimmälläkään tavalla asettunut estämään alaistensa vartioiden tekemiä veritekoja eikä räkkäyksiä. Rääkättyjen katkerakirous tulee aina häntä seuraamaan. Hänen verinen valtakautensa kauhistutti viimein vallassaolijoita ja hänet erotettiin prenikoituna virastaan. Seuraava oli Väinö Lans, entinen ylioppilas Lahdesta. Olen jo maininnut kuinka hän vieraili sairashuoneella rakastellen hoitajattaria ja alkoholille tuoksuvia lääkeaineita. Hän pani toimeen juominkeja, joihin punikeista muodostettu soittokunta otettiin soittamaan. Tiedän ainakin kahdet vakkanaalit vietetyn. Ensimmäiset olivat leirillä toimessa olevien keskeiset, ja kun niistä sairaanhoitajattaret nostivat metelin, pidettiin heidän suunsa tukkeeksi toiset ja edellistä komeammat. Edellisessä juhlassa olivat saapuvilla ainakin seuraavat suuruudet, päivystä ja Pöysälä, sairaalan taloudenhoitaja Nyberg, kanslistit Paavilainen ja Ryynänen, suojelijapomo Huuko Heinonen ja lihakauppias Lindfors. Toisessa karonkassa olivat paitsi edellä mainittuja leirin sairaanhoitajattaret. Tämän yöllisen mässäyksen jälkeen olivat hoitajatallotatkin tyytyväisiä. Jos Lans olisi tyytynyt pelkkään juopotteluun ja irstailuun, olisi hänen virkauransa ehkä kestänyt kauemminkin, mutta kun hän erehtyi myöskin varastamaan, niin se oli liikaa veli valkoisenkin mielestä. Hänet tuomittiin keskellä loisteliaasti alettua virkauraansa pariksi vuodeksi linnaan ja kelpaamattomaksi valtion palvelukseen. Kaikki vartijadan hennalassa varastelivat, mutta tyytyivät sellaisiin esineisiin, joita saattoi kuljettaa povessaan, mutta kun lans varasti kokonaisia hevosia, niin sen huomasi koko maailma. Lancea seurasi virassa pöysälä, insinöörin kokelas, lahtelainen. Hän ei ollut pitkäaikainen toimessaan, sillä niihin aikoihin nostettiin aunusta ja P innostui menemään sinne. Nyberg, potkukelkka, oli seuraava. Hän oli alkanut tavallisesta vartijasta, kohosi siitä sairaalan taloudenhoitajaksi ja siitä johtajaksi. Hänellä oli paljon vaivaa eukostaan, joka ehdottomasti tahtoi lähennellä punaisia vankejakin. Hän oli muuten samaa maata kuin edellisetkin. Ryynänen oli viimeinen johtajista ja täytti kunniakkaasti edeltäjiensä saavutukset. Ryynäsellä ja paavilaisella oli suhteita kansliassa toimessa olevan arvon neitikerda X:n kanssa, jolle sukkelapäiset punikit olivat antaneet nimen Saaronin ruusu. Molemmat herrat kumartelivat tälle ruusuiselle lotalle aina tomuun ja tuhkaan asti, ja tämä puolestaan antoi silmäystensä valua herrain puoleen. Erään kerran oli Saaronin ruusu nähtävästi erehtynyt ottamaan liian pitkän ryypyn, joka nujerrutti hänet Kasarmin väliselle tielle. Ruusulta oli jäänyt, saluseenit, pöksyt, jonnekin, ja ilta-auringon kultaiset sädekiehkurat suutelivat hänen paljaita sääriään lojuessaan auttamattomana tiellä. Vartijat, yhteiskunnan moskaa. Mitä isot edellä, sitä pienet perässä, niinpä oli Hennalan vartiostokin. Se oli koottu kaikenlaisista seikkailijoista, onnenonkijoista, jobbareista ja kansalaissodan aikaisista kellarisankareista, jotka taistelujen jälkeen vetäytyivät näyttämölle esittämään tärkeyttään työläisten piinaajina ja tappajina. Leirillä oli kolme rantasta, kaikki sysmästä. Lasse ja Jaakko olivat veljeksiä ja varsinkin Lasse kunnostautui saaden nimekseen Hennalan kauhu. Kauhun tunnolla on monta murhaa ja monet pieksämiset. Ammutaan niitä perkeleitä talvella, etteivät niin haise, oli hänen tunnuslauseensa. Äkerman kuljeskeli leirillä pamppu kourassa pieksämässä vankeja. Hennalan tiikeri oli hänen kunnianimensä. Hän oli leirin vakituinen piiskuri ja toiset vartijat pitivät häntä hulluna. Joutui myöhemmin Ilmajoen varavankilaan istumaan puolentoista vuoden vankeutta varastamisesta. Kasarmi 24 keittiön päällikkönä oli Kalle Karenius Lahdesta pirullisimpia miehiä mitä maa on koskaan päällään kantanut. Hänellä oli aina kalikka kourassa, huitoen ja hakaten sillä. Kuoli vielä samana syksynä kiusaamiensa vankien piirittäessä hänen omaa tuntoaan. Hänen poikansa koetti seurata isänsä esimerkkiä. Kasarmi 23 vartioina olivat kontionimiset veljekset, jotka olivat kuljettamassa kuolemaan tuomittuja mestauspaikalle. Samassa kasarmissa eteläpäässä olivat isotalo ja vuorinen vartioina. Ollikainen oli kasarmi 24 keittiössä vartijana, kätkien ruokia, varsinkin voita hän kuljetteli povessaan. Salin niminen rohdoskauppiaan poika osteli kuolemaan tuomituilta vaatteita, jättäen ne maksamatta. Suutariverstaan vartija Roslun oli mestari pimittämään nahkoja. Puuseppäverstaan mestari Valtonen kahmasi kerran pulituuria ja ryhtyi toisten vartioiden kanssa sitä naukkailemaan. Karonkka päättyi siten, että suutarien mestari Havia kuoli. Tapauksen johdosta pidettiin pitkiä kuulusteluja, mutta asia jäi hämärän peittoon. Lahtelainen kaupustelija ja talonomistaja Rajanen ei erikoisemmin intoillut vankien pieksämisellä, mutta sen sijaan trokaili tupakoita siinä määrin, että syksyllä saattoi kehua ansainneensa sadantuhannen markan omaisuuden. Paperosseista hän otti 5-10 kertaisen hinnan. Toi vangeille Lahdesta sinne osoitettuja rahoja maksua vastaan. Lahtelainen Herman Kari kadotti sähköpunosta ja syytteli miehiä varkaiksi, mutta joutui itse lopulta kiinni. Malinen, etsivä, vei ykkösen kasarmista kaikki kupari ja messinkikappaleet, joutui kiinni samaan aikaan kuin johtaja Lansekin ja sai raksut sormilleen. Albinus Rintala varasti hoitamastaan vaatevarastosta venäläisiltä jääneitä turkkeja ja muuta kamaa ja joutui kiinni tekosistaan saaden kahden ja puolen vuoden vankeusrannaistuksen. Ovelimpia besorgaajia oli lahtelainen rihkamakauppias Kalle Lahtinen, Amalian Kalle. Hän vedätti oikein hevosella leiriltä tavaraa joutumatta kiinni. Keskinäiset vartijain tappelut olivat melkein jokapäiväisiä. Edellä mainittu rintala katkaisi kerran leirin työnjohtajan, rakennusmestari Karlo Borgin käden, kun Borg asettui vastustamaan rintalan suunnittelemaa samettikappaleen käyttöä. B. oli suunnitellut Sametista, temppelin esivaatetta, kirkkoon, mutta Rintala lienee sitä ajatellut morsiamensa, sairaanhoitaja Tar Savelan morsiuskapioksi. Tapaus aiheutti käräjäjutun ja R. sai sakkoa pahoinpitelystä. Syksyllä 1918 vartijakunnan asuessa Kasarmissa 30 tapahtui siellä raakapuukotus. Vartijat olivat pelailleet korttia ja puukotettu oli onnistunut voittamaan jonkun summan rahaa. Illalla miestavattiin klosetissa puolikymmentä puukonhaavaa ruumiissaan ja niin heikossa tilassa, ettei voinut puhua. Tapaus oli ensin hämärän peitossa ja vartiosto ylimmästä alimpaan syytti vankeja puukottajaksi. Onneksi ei puukotettu kuollut haavoihinsa ja saatuaan puhelahjansa takaisin hän kertoi, että puukotuksen oli tehnyt hänen vartijatoverinsa. Nimiä en enää jaksa muistaa. Puukottaja sai pitkähkön tuomion. Luettelen tässä vielä muutamia vartijoita nimiltään. Walter Kauranen, Eino Salojärvi, Eskola, Halminen, Mikkola, Nurkka erotettiin myöhemmin vankien pieksämisen vuoksi, Varis, Ripatti, Salenius Pariskunta, Koivu, Lefren, Lansenveli ja Sisar, Huhtinen, Ohrapää, tappoi sittenmin itsensä, Jussi Hirvonen, Veltheim, Arne Puukko, Kunnar Heinonen, Jukara, Inen, Niinisalo, Holma, Lindström, Korhonen, jotka kaikki kunnostautuivat kukin omalla alallaan. Tila ei salli minun tehdä yksityiskohtaisemmin selkoa heidän ansioistaan. Kortimpelu, juopottelu ja vankien riistäminen ja rääkkääminen oli heidän jokapäiväisiä toimiaan. Minä voisin luetella ne muutamat vartijat, jotka suhtautuivat vankeihin inhimillisesti ja tekivät palveluksia. Oli vartijoita, jotka päivittäin kuljettivat kirjeitä leirille ja leiriltä ulos. Toiset tekivät palveluksia korkeata maksua vastaan. Oli sellaisia vartioita, jotka kuljettivat esimerkiksi voileipiä mukanaan kiskomalla huikean korkeita hintoja nälkäkuoleman partaalla olevilta vangeilta. Kuolema, jokapäiväinen vieras. Taistelussaan hävinneet työläiset olivat joutuneet valkoiseen vankeuteen edellä kuvatunlaisten lääkärien, hoitajattarien, johtajien ja vartioiden mielivallan alaisiksi. Jo ensipäivästä alkaen saattoi arvata, että kuolema tulisi niittämään kamalan saaliin. Palaan alkupäivien tapahtumiin niin paljon, että mainitsen vielä, että kolmena ensimmäisenä vuorokautena ei vangiksi joutuneille annettu minkäänlaista syötävää. Neljäntenä päivänä annettiin muutamia keltaisia silakoita, mutta niitäkään ei riittänyt kaikille. Toukokuun ajalla oltiin leivättä 12 vuorokautta, jotakin muuta rojua saatiin epäsäännöllisesti. Ei ollut ihme, että kuolema alotti kamalan kulkunsa vankien keskuudessa. Toukokuu meni vielä jotenkin, mutta kun päästiin kesäkuulle, alkoivat vangit hoippua ja kulkea kuoppaa kohti. Kesäkuun loppupuoli heinäkuu kokonaan ja elokuun loppupuolelle olivat kauheimmat kuoleman kuukaudet. Kussakin kasarmissa oli joka aamu kuolleita läjässä odottamassa kuoppaan vientiä. Käytäviltä koottiin ruumiit kasarmin seinustalle, josta kalmisto vangeista muodostetun säkkinsä kanssa kuljetti ruumiit Hennalan korpeen. Ruumiit mätettiin alastomina ja puolialastomina avonaisille rattaille ilman että lääkäri oli tarkastanut ruumista. Olin eräänä heinäkuun päivänä työssä hautausmaalle johtavan tien varrella ja kysäsin ohimennen paljonko sinä päivänä joutui miehiä korpeen. Tänään on vähäsen, vastasivat miehet, vain vajaa viisikymmentä paras saavutus oli kuulema yli 81 vuorokautena. Tämän kuoppaussakin vartijana oli Aronen niminen lahtelainen ukkeli, jolle vangit olivat antaneet nimen Kalmisto. Hän oli tyly ja raaka mies. Elävänä haudattu. Olen maininnut, että kuolleiden ruumiita ei tarkastettu, vaan ne vietiin ilman muuta hautaan. Tiedän varmasti yhden tapauksen, että kuoppaan oli viety hengissä oleva mies. Samanlaisia tapahtumia kerrotaan muiltakin vankileireiltä. Tapaus oli ilmeinen nälän synnyttämä voimien loppuminen ja onnettoman toverit olivat luulleet hänet kuolleeksi ja kantaneet käytävälle, josta kalmisto hänet korjasi. Selostin jo aikaisemmin nälkäkuoleman luonnetta ja kun vertailen eri tapahtumia keskenään olen varma, että mies oli nääntynyt nälkään. Kaikessa tapauksessa nousi mies haudasta, josta lähti rämpimään kasarmeita kohti, ja pelotettuaan matkan varrella olevan vartijan puolikuoliaksi otettiin hänet 25 sairaalaan, jossa kolmen vuorokauden kuluttua kuoli lopullisesti. Valekuolut oli Helsingistä kotoisin, mutta en enää muista hänen nimeään, muistan vain, että nimensä oli ruotsalainen. Jotenkin samoihin aikoihin tapahtui toinenkin samanlainen tapaus. Kuran ja Saven tahrima mies kömpi kuoppamaalta kasarmille, ja vaikka oli niin heikko, että tuskin pystyssä pysyi, vietiin hänet päävahtiin ja tuomittiin kolmeksi vuorokaudeksi rangaistuskoppiin, karkausyrityksestä. Esimerkkien nojalla voi hyvällä syyllä väittää, että Hennalassa haudattiin monia elävänä. Kun kuolema oli vapauttanut vangin enemmistä kärsimyksistä, ei hänen nimeään eikä muita persoonallisia tietoja kirjattu, vaan niin kuin koiran raato hänet kuopattiin. Ei ollut haudalla juhlamenoja, ei edes tavallista pappien pomiloimista. Hennalan hautausmaa. Hennalan hautausmaalla on neljässä hautarivissä nälkään, murheen ja tauteihin kuoleiden työläisten ruumiita. Yksi haudoista on noin 70 metriä pitkä, toiset noin 50 metriä pitkiä. Tuomioiden perusteella ammuttujen hauta on toisessa paikassa, poikkisuunnassa edellisiin hautoihin nähden. Pienempiä hautaryhmiä siellä täällä ne ovat mahtavia hautoja kaikessa kurjuudessaan. Haudat kaivettiin niin syviksi, että niissä on kuusikin ruumista päällekkäin ja sittenkin päällimmäiset ruumiit ovat melkein maanrajassa. Haudat ovat melkein raivaamatomassa korvessa ja aivan hoidotta. Sinne ei saa vainajia hellivä käsi mennä kaunistelemaan tai saattamaan hautaa vainajien lepopaikkaa muistuttavaksi kummuksi näiden valtavien hautojen läheisyydessä kohottelevat runkojaan venäläiset hautaristit, joiden alla lepää venäläisiä sotilasnuorukaisia, jotka maailmansodan aikana olivat komennetut Suomeen ja täällä joutuneet tuonen tuville. Kansainvälinen hautausmaa Kävin kesällä 1922 tällä hautausmaalla, ja toisillakin, Lahtihan on hautojen kaupunki, ja se teki kaamean vaikutuksen alastomuudessaan ja puhuvassa suuruudessaan. Puolessa vuodessa, vajaassa, ennätettiin tappaa tuollaiset kuopat täyteen työläisiä. Hautauskappelin seinämällä ammuttiin kuolemaan tuomitut. Seinässä on syvät jäljet osoittamassa kuulien tuhoa. Päävahdin seinät kertovat. Ollessani kaksin ottein päävahdissa, ensi kerralla vaarallisena ja toisella maanalaisesta toiminnasta, olin tilaisuudessa näkemään ja kokemaan sen kurjuuden kaikessa kaameudessaan. Ensi kerran joutuessani sinne oli se niin täynnä, että liikkumistilaa ei ollut ensinkään. Se oli elokuulla. Olin siellä silloin toista kuukautta ja se oli nappituomioiden kiihkeintä aikaa. Minulle itselleni tarjottiin kuulaa otsaan. Toisen kerran olin tammi-helmikuulla 1919 ja jouduin asumaan kuolemankoppiin numero 7. Tarkastelin kopin seinät ja huomasin seuraavat tapettujen kirjoittamat lauseet, jotka jäljennän tähän sellaisinaan. Syyttömänä kärsin ennenaikaisen kuoleman, se tahtoo sanoa muutan ruokajärjestelmää. Muita ammuttuja, Eino Emilleppä, August Viktor Wiklund. F.V. Heino, olen iloinen, kun pääsen isän luokse, joka murhattiin kiikoisissa huhtikuun 20. 10. päivänä 1918. Kosto eläköön. Me vaapasti kuollaan. Meitä on 12 ja kaikki vapaita. Toisessa paikassa seinää on samalla käsialalla kirjoitettu Ferdinand Wilhelm Heino syntynyt kiikoisissa 1887. Tuomittu kuolemaan 7. syyskuuta 1918. Mestaus pannaan toimeen 11. lokakuuta 18. Kuolen vallankumousuhrina, mutta meidän on voitto. Muistakaa, toverit, vallankumous elää. Eläköön Suomen vallankumous. Eläköön. Oven viereiselle seinälle on kirjoitettu Heikki Mikkola Lauttakylästä, määrätty murhattavaksi 27. päivänä syyskuuta 1918. Kuolee iloisena päästessään vaimonsa luokse, joka murhattiin Hattulassa toukokuun alussa. Jäi kolme poikaa, Heikki, Matti ja Lauri, joita kuulemma säilytetään huittisten köyhäintalolla. Ollessani elokuussa päävahdissa oli siellä säilytettävänä muuan nuori tyttö, joka rääkkäysten ja huonon kohtelun vuoksi oli tullut mielenhäiriöön. Hänellä ei ollut muita vaatteita kuin paita yllä. Ruumiinsa oli aivan mustelmilla ja selkänsä pieksämisen vuoksi aivan verillä. Hänet vietiin syyskuun aikana tuomiolle ja vapautettiin. Pieksämiset. Vankien peksämiset toimitettiin kasarmi kahdeksan pihamaalla, jonne oli sitä varten laitettu penkit. Pieksettäessä köytettiin uhri penkkiin kiinni ja kaksi piiskuria asettui vuorotellen hakkaamaan ja hakkasivat niin kauan kuin uhri pyörtyi ja piiskurit väsyivät. Leirikauden alussa olivat pieksäjäiset jokapäiväisiä, mutta harvenivat vähitellen. Viimeiset pieksäjäiset tiedän tapahtuneen Riihimäellä seitsemäntenä päivänä helmikuuta 1920, jolloin seitsemästä vangista kaksi hakattiin melkein kuoliaksi. Vasta silloin rangaistiin pieksäjiä erottamalla toimestaan. Pieksämisessä kunnostautuivat erikoisesti Karenius ja Ohrapää. Lund ja Lahtinen, Amalian Kalle, ottivat myöskin osaa pieksämiseen. Vartija Nikkinen käytti teräspamppua vankeja hakatessaan kun sanon, että pieksäminen toimitettiin senkin vuoksi, että vanki ei ollut lähtenyt jostakin syystä ruokajonoon, niin arvaa lukija millaisia syitä keksittiin pieksämisen puolteeksi. Olkoon tässä ohessa mainittu se katkera totuus, että muutamat vangit olivat alistuneet tekemään ilmiantoja tovereittensa päälle, vieläpä olivat ryhtyneet järjestysmiehiksi nuolemaan ruoskaansa. Henkinen ravinto. Sielunhoidosta huolehti pappi Sonni. Hän oli Suomen ja Venäjän rajalta olevan Lempäälän seurakunnan kirkkoherra, jolle rakkaat seurakuntalaiset olivat antaneet kiireen lähdön. Hennalassa käsitettiin hyvin, miksi seurakunta oli ollut eri mieltä pappinsa kanssa. Hänellä oli kolme tai neljä apulaista, samaa maata kuin itsekin. Heidän saarnansa olivat vankien henkistä rääkkäystä ja ottivat he tehtävänsä helvetillisen Ivan ja härnäämisen kannalta. Lisäksi jakelivat helehtisiä, pieniä kysymyksiä sotavangeille, joissa pirullisella tavalla kyseltiin, mitä mietit, sotavanki. Kun sotavangit eivät olleet halukkaita menemään Moisia saarnoja kuulemaan, ajettiin heidät pistinten uhalla kirkonmäelle kuuntelemaan, mitä näillä helvetin evankelistoilla oli sanottavaa. Kun muutamat vangit ryhtyivät oikomaan pappien puheita, talutettiin heitä päävahtiin piinättäväksi. Pappi Sonni itse siunasi kuoleman tuomiot olemalla saapuvilla mestauksissa. Inhoten torjuivat ammuttavat hänen lohdutuksensa. Kun yhdistyneet porvarilaumat hyökkäsivät Pietaria vastaan, kiirehti pappi Sonni mukaan kivääri kainalossa, mutta palasi sieltä nokkaverissä takaisin. Kun pakollisesta kirkossa käynnistä syksyllä luovuttiin, ei seurakunta tahtonut tulla mukaan. Silloin Sonni otti avukseen muutakin ohjelmaa ja sai arvokkaan apulaisen näihin hengellisiin tilaisuuksiin Matti-linjasta. Linja oli joskus ollut sirkustaiteilijana ja oppinut siellä tempun jos toisenkin. Varsinkin vartijat olivat ihmeissään hänen tempuilleen. Matti sidottiin säkkiin, köytettiin tuoliin, raudotettiin, mutta hetken kuluttua hän vapautti itsensä. Hän keskusteli henkien kanssa, söi paperia ja oksenteli rahaa, nieli sapeleita, tanssi nuoralla ja niin edelleen. Jotkut taikauskoisimmista vartijoista, muun muassa leipomon vartija ripatti, otaksuivat hänen olevan ihan elävän noidan ja tekivät pitkiä kierroksia nähdessään Matin tulevan vastaan. Lisäksi näissä tilaisuuksissa oli marraskuussa vankien keskuuteen perustetun torvisoittokunnan soittoa. Suurin merkitys näillä juhlilla oli siinä, että vangit pääsivät kosketuksiin toistensa kanssa ja saattoivat auttaa eristettyinä olevia tovereita monella tapaa. Paketit ja posti. Oikeus oman ruuan tuottamiseen annettiin vasta heinäkuulla. Kesäkuulla oli annettu oikeus tuottaa liinavaatteita, lääkkeitä, teetä ja sokeria. Epäilemättä tulivat monelle vangille kotoa lähetetyt ruoat varomattomuuden vuoksi surmaksi. Kun useimmat olivat perinpohjin nälistyneet ja saivat voimakasta ravintoa itselleen, eivät he ymmärtäneet olla kylliksi varovaisia, vaan saivat monetkin hirveitä vatsanväänteitä ja kuolivat. Paketteja varastettiin hirvittävässä määrässä. En tahdo epäillä, etteivätkö siihen syntiin osallistuneet jotkut vangitkin, mutta vartijoiden tiedän varmasti varastelliin vankien ruokia. Muun muassa vaatevarastonhoitaja Albinus Rintala pääsi jostakin kähveltämään vankien ruokapaketteja, joiden voimalla hän sitten teetätti itselleen huonekaluja puuseppäverstaalla. Ainakin kuolleiden ja sellaisten vankien, joita syystä tai toisesta ei tavattu, paketit menivät vartijoiden suuhun. Paketeista poistettiin kaikki vaaralliset aineet, kuten rahat, tupakat, veitset ja niin edelleen. Pakettien tarkastuksen toimittivat Salenius-puolisot, joista varsinkin naisellinen Salenius oli sellainen, jolle isäpiru oli antanut lahjojaan tinkimättömällä kädellä. Heidän apunaan oli muutamia lottia lahdesta, muun muassa eräs tukiainen, joka piti erikoisalanaan koota käyttämättömiä postimerkkejä punikkien paketeista. Vaikka pakettien tarkastelussa toimivat lottalaiset koettivatkin olla tarkkoja, onnistui sentään monetkin lähetykset saapumaan perille. Tila ei salli kuvata niitä keinoja, joita käytettiin valkoisten nenästä vetämiseksi. Kirjeenvaihto virallista tietä oli melkein mahdotonta. Sensuurina toimi muuan entinen ylioppilasneitonen, lahtelaisen konduktöörin Pekkalan tytär, Bertha Pekkala. Kirjeet viipyivät hänen käsissään viikkokausia ja kuolemaan tuomittujen viimeiset kirjeet hän pidätti poikkeuksetta. Aiton naiselliseen tapaan hän lisäksi juoruili vankien kirjeiden sisällöstä valkoisille ystäville lahtea myöten. Siinä oli yksi kurimus, jolle vankien kärsimykset ja vankien kiusaaminen oli nautintoa. Alkukesästä oli kasarmien pihoihin kasvaviin puihin asetettu puisia laatikoita, joihin vangit saivat panna kirjeensä, mutta niitä ei tyhjennetty viikkokausiin ja olivat lopulta niin täynnä, että vuotivat ylitse. Paras ja nopein kirjeenvaihto tapahtui maanalitse vankien oman postilaitoksen kautta. Sitä koetti vartiosto saada keksityksi, mutta tuloksetta. Se toimi loppuun asti moitteettomasti ja täsmällisesti. Huhut. Rouva huhu kierteli leiriä alusta loppuun asti. Alussa oli liikkeellä huhu, että Venäjän puolella on muodostettu armeija, joka tulee vapauttamaan Suomen työläiset valkoisista vankiloista. Kun niin ei tapahtunut, kertoi Huhu, että vankeus ei tule kestämään kauan, vaan useimmat pääsevät kotiin ilman muuta ja toisilta voidaan viedä kansalaisluottamus toistaiseksi ja sillä on kapina selvitetty. Mutta tapahtumat osoittivat, että siitä tulee muutakin kuin kunnia pois. Kun sitten kuolemantuomioita roksittiin oikein kahmalokaupalla, sanoi Huhu, että ei niitä panna täytäntöön, vaan tuomitut armahdetaan. Silloin katkesi huhulta kynnet tässä asiassa, kun tuomittuja ryhdyttiin ampumaan. Sitten seuraa huhuja yleisestä armahtamisesta ja kun sitä ei tule, niin huhu kertoo, että 3-5-vuotiaat pääsevät kotiin ja pääsivätkin vuoden lopulla. Seuraa Murmanin huhu, joka kertoo englantilaisten tulevan vapauttamaan vangit, mutta kun Albionin pojat eivät tulleetkaan, lohdutteli huhu, että pian pääsevät kahdeksan vuotiaat kotiinsa ja muut sikäli mikäli. Vaikka niin ei käynytkään, alkoi huhu uuden kiertokulun paremmalla onnella ja kertoi, että vankeja tultaisiin siirtämään toiselle leirille ja siirrettiinkin vuoden 1919 kuluessa. Olen vain maininnut tyypillisimmät huhut. Niitä oli paljon sekä hyviä että huonoja, eikä niiden alkuperää tietysti tiennyt kukaan. Karkaamiset. Oli luonnollista, että sellaisesta pesästä monet pyrkivät karkaamaan. Karkaaminen sinänsä oli helppoa, mutta vapaana säilyminen oli vaikeampaa. Vallitseva passipakko aiheutti useita kiinni joutumisia ja tuonteja leirille. Sadottain oli vankeja, jotka karkasivat ja pysyivät sillä tiellään, mutta ei ole vähäinen niidenkään luku, jotka joutuivat kiinni ja ammuttiin. Ampuminen karkaamisyrityksestä olikin yksi keino päästä epämiellyttävästä punikista. Sehän on Suomen tyypillisimpiä tappomenetelmiä kenellä sattui olemaan rahaa, sen oli helpompi päästä karkaamaan. Vartijoiden joukossa oli kaikenlaisia afäärimiehiä ja kauppiaita, kuten olen koettanut edellisissä luvuissa kuvata. Niinpä oli passienkin kauppaajia oli suorastaan suuremmoisen huvittavaa syyskesällä, jolloin jo miehillä oli tuomiot niskassa, että vanki pääsi karkuun passilla ja papereilla varustettuna, jotka oli hankkinut vangin läheisin vartija, ja kuinka tämä samainen vartija huomattuaan linnun lentäneen pois, nosti helvetillisen metelin ja meni ilmoittamaan kansliaan, että yksi vanki on karannut. Päästipä kerran eräs punikkiin rakastunut sairaanhoitajatarkin sulhasensa menemään. Omituisin tapa oli karata kuoleen kirjoilla. Olen maininnut aikaisemmin, että kuolleet kasattiin käytäville ja siitä sitten kasarmin seinustalle. Minkäänlaista tarkastusta kuoleen suhteen ei toimitettu, irrotettiin vain rautalevystä tehty prikka, jossa oli vangin numero kuoleen takinpieluksesta. Prikan piti rangaistuksen uhalla olla näkyvällä paikalla ja vietiin kansliaan todistamaan kuolemaa. Olihan se kuoleen rinnuksista irrotettu mutta ennen sitä oli saattanut joku vanki, joka syystä tai toisesta halusi pysyä kuolleena, vaihtanut oman prikkansa kuolleen kanssa, ja hän joutui kuolleen kirjoihin ilman muuta. Kun vankeja vietiin tuomittavaksi, oli helppo lykätä menoaan sanomalla, että hän on jo aikoja sitten kuollut, vaikka asianomainen oli saattanut todenteolla karata tai vaihtaa prikkaa kuolleen kanssa. Kun vankilan herrojen kirjanpidon mukaan viimeinen vanki oli huudettu tuomittavaksi, oli vielä kymmeniä vankeja kasarmissa. Poraeero, kauppila, joutui ihmeisiinsä ja ärjyi, mitä miehiä te olette, kun ette ole koko leirin kirjoissa. Mutta asia oli siten, että nämä kaikki olivat kuolleita, jotka täten nousivat kuolleista. Leirielämästä yleensä. Olen jo maininnut, että murjut olivat tupaten asuttuja. Ei siis ollut ihme, että vangit jo aamulla aikaisin kiiruhtivat ulkoilmaan. Ulkona alkoivat markkinat. Siellä myytiin ja ostettiin. Pääasiallisesti tapahtui tavarainvaihto vankien kesken, mutta eksyi sinne vartijoitakin trokailemaan tupakoitaan ja voileipiään. Vankien kesken käytettiin melkein yksinomaan arvonmittana paperosseja. Riippui tavaran laadusta montako pilliä tai holkkilaista kaupassa tarvittiin. Vartijat luonnollisesti vaativat puhdasta rahaa tai ehyitä vaatteita. Useimmilla vangeilla oli tietysti ollut jossakin määrin rahaa joutuessaan keväällä vangiksi ja olivat sen onnistuneet kätkemään alkupäivien rosvouksilta. Myöhemmin lähettivät omaiset ja tutut lisää, kun ei ollut tilaisuutta lähettää ruokaa. Näin ollen saattoi leirillä olla liikkeellä sievoisiakin summia, joita vartijat koettivat tarvikkeillaan saada ongituksi itselleen. Jotkut vangeista olivat saaneet sellaisen päähänpiston, että eiköhän sitä voisi syödä ruohojakin, kun ne oikein perusteellisesti keittää. Kun ruoho keväällä alkoi orastaa, kokoilivat muutamat miehet ruohoja, varsinkin nokkosia, ja pakeissaan, rautaisissa ruokaastioissa alkoivat keitellä omia kalorioitaan. Juhannuksen nurkilla oli omintakeinen keittäminen kukoistuksessaan ja roihu roihun vieressä loimusi savuttuneiden ukkelien sekoitellessa tärkeän näköisinä pakkejaan. Toiset keittelivät talon raakoja soppia, rehkaa, toiset teetä, joko oikeata tai vankilateetä, ja olipa joku onnistunut saamaan muutaman perunankin. Polttoaineeksi käytettiin esimerkiksi kasarmi 24 pihamaalla olevaa vanhaa riihirakennusta, eikä tietysti välitetty, että siitä kerran koituisi hirmuinen prosessi. Ja se prosessi tuli. Eräänä päivänä ilmestyi paikan päälle johtaja Viljanen pamppuineen. Olimme juuri ruokajonossa, kun hän pamppuineen ryhtyi pieksämään vankeja ja potkimaan leilitulia hajalle. Ruuan jakelu lopetettiin heti ja se päivä saatiin olla ruotta. Vuoden loppupuolella annettiin vangeille oikeus saada vastaanottaa rahaa viisi markkaa kuukaudessa. Mitkä olivat perusteena tälle myönnytykselle, sitä en osaa arvioida, sillä leirillä ei ollut virallista kauppaa, eikä esimerkiksi postimerkkejä saanut ostaa muualta kuin maanalaisesta postikonttorista. Vuoden 1919 alusta annettiin oikeus tuottaa tupakkaa, ja se lopetti monelta vartijalta trokaamismahdollisuudet. Elämä vankien keskuudessa kului yleensä rauhallisesti. Vaikka tuntuisikin ymmärrettävältä, että sellaisissa oloissa ärtyneisyys ja pikaisuus olisi ollut ainaisena painajaisena, ei asia ole kuitenkaan siten. Kaikki pysyivät tyyninä, jopa ärsyttävän tyyninä, eräiden lahtarien mielestä. Osa vankeja vaivasi oikea välinpitämättömyys kaikkeen ympärillä tapahtuvaan elämään. Tämä välinpitämättömyys oli toisilla hyvin kummallistakin, oli näet miehiä, joita ei tahdottu saada millään keinolla puhdistamaan itseään. Tosin oli puhdistusvälineet puutteelliset, mutta oli kuitenkin käytettävissä vettä mielinmäärin ja jo ennen juhannusta oli tilaisuus käydä saunassa. Siinä murjussa, jossa minä asuin, sain aikaan pakollisen saunassa käynnin ja, kun miehet pääsivät alkuun, ei enempiä kehoitteluja sitten tarvittukaan. Harrastukset kun oli kestetty kaikkein kamalin aika, toukoelokuun ajantaival, jona aikana useat tuhannet vankitoverit olivat kuolleet kuuliin, nälkään ja tauteihin ja, kun oli ruvettu saamaan kotoa ruokaa, etteivät nälkäkuolemantapaukset enää olleet jokapäiväisiä, alkoivat leiriläisten keskuudessa käsityönäpertelyt henkiset harrastukset rajoittuivat pääasiassa salahankittujen kirjojen ja sanomalehtien lukemiseen, keskusteluihin ja yhteisiin illanviettoihin lausuntoineen ja puheineen. Kirjallisuutta ei valkoisessa vankilassa ollut. Keväällä oli kullakin vangilla vaikeutena hankkia itselleen jonkinlainen ruokaastia, sillä talon puolesta sellaisia ylellisyystavaroita ei ollut annettavana. Oli vain muutamia kivivateja kasarmia kohti ja ne eivät riittäneet. Lusikoita ei ollut ollenkaan, ja siksipä alkoikin jokaiselle tulokkaalle ankara touhu valmistaa itselleen lusikka ilman työkaluja keskellä kuoleman kulkureittiä. Luonnollisesti olivat puukot ja veitset killettyjä, mutta lusikoita ilmestyi kaikesta huolimatta, ja puukkoja myös. Mainitsen tässä ohimennen, että ruoka-astioina käytettiin kaikenlaisia astioita muistuttavia esineitä, kuten kypäreitä, patruunalaatikoita, puisia kaukaloita aina kellosettiastioita myöten. Kun puukkoja ilmestyi, alkoi pian ilmestyä myöskin käsitöitä, kauhoja, kynävarsia, rasioita, tuohiteoksia, korulippaita, tarjottimia, paperiveitsejä, shakkinappuloita ja niin edelleen. Käydessäni kolmosen kasarmissa tapaamassa eristettyinä olevia tovereita, käydä naksutteli erään murjun seinällä kaksi puista seinäkelloa. Kellot olivat kuolemaan tuomittujen kustaa kilpisen ja katajasaaren tekemiä. Kellot olivat kokonaan puusta. Johtaja Lans tarjosi Katajasaarelle 600 markkaa kellosta, mutta K. ei ryhtynyt veljeilemään, vaan piti kellonsa itse. Ajanoloon alkoi myöskin ilmestyä markkinoille metalli- ja luuteoksia, puukkoja, tikareita, sormuksia, rintaneuloja ja solkia ja muita koruteoksia. Jouhista ja hiuksista tehdyt kellonvitjat olivat myöskin hyvin yleisiä. Olipa joukossa piirustajia ja kuvanveistäjiäkin. Käsitöiden tekeminen oli peräti vaikeata, kun ei ollut työvälineitä eikä oikeastaan raaka-aineitakaan. Murjut olivat pimeitä, sillä ainoina valolaitteena olivat päreet. Kun vielä mainitsen erikoisesti allekirjoittanutta kiinnostaneen kirjekuoritehtaan, olenkin maininnut tärkeimmät teollisuushaarat. Jotkut tekivät kauppaa vartioiden kanssa, mutta useimmat tekivät näpertelynsä hennalan muistoksi. Puuteoksissa oli melkein poikkeuksetta sanat muistohenalasta, mutta olipa sellaisiakin esineitä, joissa mainittiin millaisissa oloissa esine oli syntynyt, ja sellaisia, jotka ilmaisivat sen olevan muiston tovereilta. Vartijat olivat halukkaita ostamaan esineitä vangeilta pilkkahinnalla ja myymään lahdessa monenkertaisella voitolla. Jotkut uskoivat vartijoille tavaroitaan myytäväksi, mutta ne tavallisesti menivät sen siljän tien. Vain aniharvat tekivät muistiinpanoja ja harrastelivat kirjallisia tehtäviä. Mutta ne olivat sellaisia harrasteluja, että niistä ei oikeastaan naapurikaan tiennyt mitään. Monet selittivätkin, että kyllä nämä muistaa ilman päiväkirjaakin, niin helvetillisiä ovat kokemukset olleet. Minulla on ollut käytettävänäni pari muistikirjaa, joista toisessa on jokaiselle päivälle joku muistiinpano. Mutta ne muistiinpanot eivät oikeastaan puhu mitään. Ne kertovat vain mistä sinä päivänä kävi tuuli ja mitä saatiin syötäväksi. Virallinen työnteko. Työnjohtajana oli rakennusmestari Karlo Borglahdesta. Hän ei erikoisemmin intoillut valkoisuudellaan. B järjesti kesällä toista kymmenen miehistä työsakkia, joissa kussakin oli vanki työnjohtajana, ja tälle annettiin kulkuoikeus leirillä sekä lupa kuljettaa mukanaan kymmenen vankia leirillä ja eräillä määrätyillä paikoilla leirin ulkopuolellakin. Borg ei luottanut valkoisiin veljeensä, ne varastavat kaikki, mitä hengestä on irti, selitti hän, ja kaipa hän omansa tunsi. Työnhaluisuus ei luonnollisesti ollut suri, mutta liikuntamahdollisuus pitkin ja poikin leirialuetta ja tilaisuudet tehdä palveluksia itselleen ja tovereilleen olivat houkuttimia, jotka aiheuttivat vankeja pyrkimään työsakkeihin. Lisäksi oli leirillä verstaita suutareita, puuseppiä, metallimiehiä, räätäleitä ynnä muita varten. Tulokset minun luullakseni olivat verrattain niukkoja, mutta piti hän pakkotyölaitoksessa, joksi leirin nimi syksyllä muutettiin, teettää työtä, maksoi mitä maksoi. Kesällä oli leirillä kaksi leipomoa, joissa kummassakin työskentelivät vangit. Toisessa tehtiin risuaitaa, eli vankien leipää, toisessa vartijoiden leipää. Syksyllä yhdistettiin leipomot ja vangit ja vartijat saivat samaa leipää, murikkaa, kuten sitä sanottiin. Risuaitaa leivotutti lahtelainen Weltheim, ja vartijain leipomossa oli Lefren mestarina, Lahtelainen hänkin. Muuttoja leiriltä leirille. Hennalassa vankina olleet naiset siirrettiin hämeenlinnaan elokuun 20 päivän vaiheilla, mutta oli parinaista vielä myöhemminkin päävahdissa, joista toinen oli mainitsemani mielenvikainen tyttö, ja toinen jonkun papin rouva sanottiin. Syksyllä vietiin miehiä sisämaassa oleville keskitysleireille maanviljelystöihin ja toisia tuotiin Kuopiosta Heimalaan. Seuraavana vuonna siirrettiin Viipurin vankileirin vangit Henalaan ja samana vuonna Riihimäelle, jonne jo aikaisemmin oli siirretty osa Hennalan aikaisemmasta asujamistosta. Syyskuun yhdeksäs päivänä toimitettiin koekirjoitus Saksaan lähtöä varten. Silloinen hallitus oli tehnyt jonkinlaisen sopimuksen Saksan hallituksen kanssa lähettää suomalaisia sotavankeja saksalaisiin kaivoksiin ja Saksasta piti tilalle saataman jotakin pellonhöystettä vastalahjaksi. Katsokirjoitusta vankien vienti pakkotyöhön Saksaan. Vain muutamia ilmoittautui halukkaiksi lähtemään ja puuha raukesi omaan mahdottomuuteensa. Leirillä aiheutti herrojen meininki kiivaita väittelyitä halukkaiden ja haluttomien välillä. Syksyllä 1919 siirrettiin loput Hennalan sotavangeista toisille leireille, pääasiassa Riihimäelle. Hennala oli elänyt kamalan historiansa. Loppusanat. Historiallisesti ei minulla ole lisättävää. Tuhannet kanssani todistavat, että olen pysynyt totuudessa kaikissa kohdin. Olen kertonut tapahtumat ja kokemukseni sellaisinaan. Arvostelun jätän lukijalle. Tila ei ole sallinut minun syventyä kenties hyvinkin tärkeiden asioiden laveampaan selittelyyn, vaikka selittelyni ei suinkaan olisi muuttanut tapahtuneita tosiasioita. Jotkut toverit kaivannevat mainitsematta jääneitä kauhutapauksia, mutta niiden kaikkien luetteleminen olisi vienyt liian paljon tämän teoksen tilasta, ja toisekseen, minä luulen luetelleeni riittävän paljon sellaisia tapauksia, että ne antavat jotenkin tarkan kuvan kauhunpäivistä hennalassa. Jos ne täyttävät sen vaatimuksen, niin olen tyytyväinen yritykseeni saadessani edes heikonkin kuvan syntymään valkoisen Suomen kauhuvuosien historiasta. Olkoon tämä vaatimaton kirjoitukseni heikkona muistomerkkinä Hennalan korpiin sortuneille taistelu- ja työläistovereille. Riku Rouanne. Luku, Viipurin vankileiri. Viipurin vankileirille keskitettiin keväällä 1918 noin 8000 vankia. Sittemmin vankileiriä tyhjennettiin, mutta vielä syyskuussa 1918 oli vankileirillä yli 2500 vankia. Olot Viipurin vankileirillä olivat ehkä monessa suhteessa vielä kurjemmat kuin usealla muulla leirillä. Viipurin vankileirin oloja kuvaa hyvin perusteellisesti eräät viralliset lausunnot, joita jouduttiin antamaan tästä vankilahelvetistä. Kesäkuun lopulla lähetettiin Viipurista sotaministeriön muun muassa seuraavanlainen kirjelmä. Suomen sotaministeriölle. Kasvavalla levottomuudella ovat laajat kansalaispiirit täällä ja erittäinkin ne, jotka toimensa tai virka-asemansa vuoksi ovat olleet tilaisuudessa asian lähemmin perehtymään, seuranneet tilanteen kehittymistä tänne sijoitetussa sotavankileirissä. Kun tuo tilanne nyttemmin on muodostunut mitä vakavimmaksi, emme katso voivamme kauempaa odottaa asianomaisten aloitetta epäkohtien poistamiseksi, vaan pidämme velvollisuutenamme virkamiehenä ja kansalaisena saattaa herra sotaministerin tietoon seuraavaa. Täällä säilytettyjen sotavankien suuri lukumäärä ja yleinen elintarpeiden vähyys, alussa myöskin jatkuvat sotatoimet ja taistelualueena juuri olleella seudulla vallinnut sekasorto ovat kaikki osaltaan vaikeuttaneet sotavankien hoidon järjestämistä tyydyttävälle kannalle. Kuitenkin on syystä toivottu, että mainittujen vankien kohtalo päiväpäivältä muodostuisi siedettävämmäksi ja että olot vankileirissä ainakin tähän mennessä olisi saatu sellaisiksi, ettei leirissä säilyttämisestä koituisi suoranaista vaaraa vankien hengelle ja terveydelle. Ettei niin ole tapahtunut, osoittaa yksistään se tosiasia, että vankileiristä kuluvan kuun 12-22 päivän välisenä aikana on ollut pakko päästää pois yli 700 vankia, joista 202 vankileirin lääkärin lausunnon mukaan ovat olleet niin heikkoja, että kuolema muussa tapauksessa mitä suurimmalla todennäköisyydellä ja aivan lähimmässä tulevaisuudessa olisi heidät tavannut. Useat vangeista ovat sitä paitsi käyneet jo siinä määrin heikoiksi, ettei heitä enää ole voitu vapauttaa ja sen jälkeen jättää oman onnensa nojaan, vaan että on täytynyt siirtää heidät sairaalaan hoidettaviksi. Niinpä siirrettiin esimerkiksi kuluvan kuun 21. päivänä 30 sellaista vankia täällä olevaan Markovillan sotilassairaalaan. Näistä 30 vangista kuoli seuraavana päivänä iltaan mennessä kolme ja eilisiltaan mennessä yhteensä kymmenen, ollen mainitun sairaalan alilääkäreiden tähän liitetyn todistuksen perusteella kuoleman aiheuttajana yksinomaan nälkä. Ja huomattava on, ettei nyt kosketeltu asiantila ole vain satunnaista, sillä kerrottua vankien pakollista vapauttamista jatkuu edelleenkin. Niinikään ei edellä oleva tilasto läheskään tyydyttävästi kuvaa vallitsevaa kurjuutta, sillä tähän saakka on vangeista laskettu vapauteen ainoastaan sellaiset, jotka alustavan tutkinnon toimittaja aikoinaan oli ehdottanut vapautettavaksi. Vankileirissä joka päivä sattuvat, lääkärin lausunnon mukaan yleisestä heikkoudesta johtuvat, useat kuolemantapaukset puhuvat myös selvää kieltä. Kaikki edellä kerrottuun olotilaan johtaneet syyt ovat tuskin muiden kuin ammattimiesten löydettävissä. Melkoisella varmuudella voidaan kuitenkin päättää, että suurimpana tekijänä tässä suhteessa on ollut ravinnon vähyys ja kehnous. Mikäli meille on ilmoitettu, on annettujen ohjeiden mukaan sotavangeille ollut annettava aikaisemmin 1,500 ja nykyisen 1,800 kaloria vastaava määrä ruokaa vankia ja päivää kohti. Tiedossamme ei ole, onko varsinaisessa vankileirissä ja miten säännöllisesti kontrolloitu jaetun ruoan kalorimäärää, mutta ovat edellä mainitut Markovillan sotilassairaalan lääkärit laskeneet, kuten osoittaa heidän antamansa, tähän myös liitetty todistus, että mainittuun sairaalaan tuotu ruoka. Joka kahden tai kolmen viimeisen viikon aikana on tuotu vankileirin jakelupaikasta ja joka ainakaan ei olisi saanut olla niukempi ja heikompi kuin vangeille annettu on. Sisältänyt ensimmäisen neljän ja puolen viikon ajalla korkeintaan 550 kaloria. Katsokirjoituksesta Helsingin vankileirit dosentti Tikerstetin lausunto alimmasta välttämättömästä kaloriamäärästä ja sen jälkeen korkeintaan 800 kaloria vankia ja päivää kohden. Edellä minitut lääkärit ovat samoin julkilausuneet pelkonsa, että se aika, jonka sotavankien on voitu olettaa kestävän heikkoakin ravintoa, on lopussa, ja että ellei pikainen apu ole lähellä, joukkokuolemiset sotavankien keskuudessa ovat tästä lähtien odotettavissa. Ei liene epäilystäkään siitä, että kerrottu tilanne sellaisenaan on mitä valitettavin. Mutta yhäkin vakavammaksi muuttuu asia sen kautta, että sotavankien joukossa täällä edelleenkin on sellaisia, jotka lainkaan eivät ole olleet kapinassa osallisina, vaan ilmeisesti erehdyksessä tulleet vangituiksi sekä sitä paitsi erittäin paljon sellaisia, jotka ovat joutuneet kapinallisten riveihin sellaisten olosuhteiden vallitessa, ettei heitä voimassa olevan lain mukaan voida siitä rangaistukseen tuomita. Kuten tunnettua, ei annetun ankaran määräyksen mukaan ketään alustavassa tutkinnossa vapautettavaksi ehdotettua, olipa hänen syyttömyytensä miten ilmeinen tahansa, ole lupa vapauttaa ennen kuin asianomaisen suojeluskunnan esikunta on antanut hänestä asianmukaisen lausuntonsa ja tutkintoasian ylipäällikkö kussakin eri tapauksessa vapauttamiseen suostunut. Kun määrättyä muotoa olivat kyselykaavakkeet vasta toisen, myöhemmän tutkinnon jälkeen lähetetyt suojeluskunnille, joilta niiden täyttäminen luonnollisestikin vaatii pitemmän ajan, on asiantila ainakin täällä aiheuttanut sen, että tuollaisia säännönmukaisia vapauttamisia ei toistaiseksi liene tapahtunut vielä ainoatakaan vielä sanotusta määräyksestä johtunutta valitettavaa asiantilaa valaiskoon sekin, että ylempänä kerrotuista kuluvan kuun 12-22 päivän välisenä aikana vapautetuista vangeista 67 on ollut alle 16-vuotiaita ja sitä paitsi huomattava määrä vanhuksia ja naisia, vieläpä kahdeksan mielisairastakin. Allekirjoittaneilta ei ole jäänyt varteenottamatta, että sotavankeja vapautettaessa on, varsinkin alkuaikoina, varsinaisten sotatoimien tauottuakin, ollut varovasti meneteltävä, mutta katsomme, ettei ainakaan edellisessä kosketeltu, käytännössä perin hankala, ja paljon aikaa kysyvä vapauttamismenettely kauempaa ole puolustettavissa, koska aseellinen valta kaikkialla maassa jo vakavasti on. Hallituksen sotajoukkojen ja aseistettujen suojeluskuntien käsissä sekä epäluotettavien aineisten liikehtiminen sen ynnämatkustuksen säännöstelyn vuoksi mahdotonta, jonka ohessa tähänastinenkin sotavankeus siinä määrässä on sekä henkisesti että ruumiillisesti lannistanut vangit, ettei voi ajatella yhteiskuntaa toistaiseksi heidän puoleltaan uhkaavan minkäänlaisen vaaran. Sanotun määräyksen viipymätön poistaminen ei epäilyttäne senkään vuoksi, että alustavan tutkinnon toimittaminen kauttaaltaan on lakimiesten huolena. Edellä sanottuun viitaten ja vielä huomauttaen vakavan mielipiteemme olevan, ettei maan arvo salli tässä kirjoituksessa kosketelun asiantilan jatkuvan ja että asialla on mitä laajin sosiaalinen kantavuus, rohkenemme me allekirjoittaneet luottaa siihen että herra sotaministeri määrää viipymättä turvauduttavaksi kaikkiin käytettävissä oleviin keinoihin puheena olevien epäkohtien pikaiseksi poistamiseksi. Tällaisista keinoista ensimmäisenä esitämme, että kaikki alustavassa tutkimuksessa vapautettaviksi ehdotetut heti toistaiseksi vapautetaan ja että täkäläiselle vankileirille tahi toiselle jo aivan ensitilassa toimitetaan riittävästi ravintoaineita. Viipurissa 25. päivänä kesäkuuta 1918. A. Haksel, varatuomari virkaa tekevä komendantti, Johannes Karpen, filosofian maisteri, komendanttiviraston sihteeri, Arne Pajunen, tutkintotuomari komendantin virastossa, Lauri Metsälampi, tutkintotuomari komendantin virastosta, Väinö Helenius, insinööri apulaiskomendantti, Eemeli Korpivaara, entinen hovioikeuden asessori, komendantin tiedusteluosaston sihteeri. Edellisiin yhtyy K. N. Rantakari, komendantti. Tähän liittyvä lääkärin todistus on seuraava. Että Viipurin keskuskasarmin vankileiriltä Markovillaan tämän kuun 21. päivänä siirrettyjen 30 sotavangin ravitsemistila oli sellainen, että kaikista virvoittamisyrityksistä huolimatta jo kolme tämän kuun 22. päivänä on kuollut, ollen heidän kuolemansa katsottava yksinomaan nälän aiheuttamaksi, saamme täten todistaa. Viran puolesta Martti Mustakallio, Markovillan sotilassairaalan alilääkäri. Ragnar Vallin, Markovillan sotilassairaalan alilääkäri. Viipurissa 23. päivänä kesäkuuta 1918 sinetti. Edelleen toisessa samojen lääkärien antamassa todistuksessa sanotaan, Todistamme täten, että toimittamaimme laskelmien mukaan on täällä säilytetyille sairaille sotavangeille toimitetun ravinnon kaloripitoisuus ollut ensimmäisten neljän ja puolen viikon aikana korkeintaan 550 kaloria ja sen jälkeen korkeintaan 800 kaloria vankia ja päivää kohden. Samalla julkilausumme vakaumuksemme, että se aika, jonka sotavankien on voitu olettaa kestävän heikkoakin ravintoa, alkaa ehdottomasti olla umpeen kulunut ja että sen vuoksi, ellei tehokas apu ole lähellä, lähimmässä tulevaisuudessa voi odottaa joukkokuolemisia vankien keskuudessa. Viipurissa Markovillan sotilassairaalassa 25. päivä kesäkuuta 1918. Martti Mustakallio, Markovillan sotilassairaalan alilääkäri. Ragnar Vallin, Markovillan sotilassairaalan alilääkäri. H. Männistö, alilääkäri Markovillan sotilassairaalassa. Sinetti, jäljennöksen oikeiksi todistavat, Arne Pajunen, Eemeli Korpivaara. Edellä olevissa virallisissa lausunnoissa paljastuu Viipurin vankileirikurjuus kaikessa alastomuudessaan. Ja lausunnot ovat porvarien laatimia, joten niitä ei suinkaan voi syyttää liioitelluiksi. Mutta lausunnoista paljastuu totuus vain osittain. Vangeille annettu ravinto on useassa tapauksessa vastannut ainoastaan 466 kaloria, mikä sekin paljastuu vankileirin ylilääkäri Bax Björnsteinin virallisesta lausunnosta. Neitsytniemen sairaalaan otetuilla vangeilla on ravinto vaihdellut 840–930 kalorian välillä. On luonnollista, että nälän lisäksi olivat Viipurin vankileirin asukkaiden osana kaikki muutkin kiroukset, jotka vankileireillä asetettiin punikkien kannettaviksi. Virallisten tietojen mukaan oli vankileirillä syyskuun 20. päivään mennessä kuollut 323 vankia yksin omaan nälkään ja sen aiheuttamaan kurjuuteen ja nääntymykseen. Mutta kaikesta huolimatta ei vankeja saatu kokonaan masennettua. Kun myöhemmin oloja saatiin hiukankin järjestykseen, osoittivat vangit olevansa tiedonhaluisia. Kaikenlaisia valistusrientoja syntyi vankien keskuudessa. Vangit tähtäsivät tulevaisuuteen. He luottivat, että vielä valoisammat ajat koittavat heille ja koko työväenluokalle. Tämä toivo on pitänyt heissä tarmoa yllä. Siihen luottaen ovat he olleet valmiit liittymään luokkataisteluarmeijaan uudelleen heti vankilasta päästyäänkin. Sellaisia ovat punikit, sellaisia ovat todelliset bolseviikit. Nimimerkkiä Dolko käyttävä Viipurin vankileirin kauhut läpikäynyt toveri on tätä teosta varten kirjoittanut seuraavan Sangen valaisevan kuvauksen. Nälän seuraukset vankileirillä alkoivat näkyä hirvittävänä, kun eräänä päivänä 23 miestä kannettiin pois elävien joukosta ja Sangen usein tavattiin vieruskaveri aamulla viimeisen kerran nukahtaneeksi. Pahempaakin kuoleman satoa aavistettiin, kun touko- ja kesäkuun vaihteessa saatiin kerran olla kokonainen viikko murua näkemättä. Yksityisesti muurin toiselta puolelta leivän hankkiminen, jos sellaiseen olisi jolloinkin ollut mahdollisuutta, oli ampumisen uhalla kielletty. Muuten ampumisen uhka oli esillä kaikissa mahdollisissa tilaisuuksissa. Elokuun alussa järjestivät vallanpitäjät vankilaan työpajoja, joihin sijoitetut ammattimiehet pääsivät ruokasuhteessa vähän parempaan tilanteeseen. He voivat ulkoakin hankkia yhtä ja toista suuhun pantavaa, ja siten jo kykenivät terveydekseen jonkun verran tekemään työtäkin. Työnjohtajaksi osui eräs Leino-niminen, puolihöhlä entinen, liikemies. Kun häntä aina muistettiin kehuskella eteväksi mieheksi sekä tituloitiin herrajohtajaksi, niin se naula veti. Niinpä herra johtaja, hän ei pitänyt vartijaa työpajassa, vaan antoi kaiken sisäisen hoidon miesten valitseman punikkivanhimman huostaan. Niin saatiin työpajoissa keitellä puurot sekä kahvit, sikäli kuin keittoaineita hankittiin. Vankilan päällikkönä oli alussa eräs rappeutunut renttu, muistaakseni Nikander nimeltään, mutta tämä, johtaja, ei kauaa kelvannut omilleenkaan. Sitten tuli johtajaksi eräs sotilasherra, josta toki ei ollut vangeille mitään haittaa, ei hyvää eikä pahaa. Apulaisjohtajana oli eräs opettaja, Savolainen. Hän tuli rintaman mukana pohjoisesta. Tämä nuorison kasvattaja oli alussa mitä kiihkein lahtari. Aina hänellä oli vartioille valmiina komentosana ampukaa, elleivät punikit muuten pysy järjestyksessä. Liikanimeltään oli tämä herra Kukkopoika, ja se hänelle hyvin sopi. Sama herra on nykyään kansakoulun opettajana Kotkassa. Laitoksen vahtimestari oli Eräs Vilkman, entisestään tuttu Kelju-urakoitsija, entinen muurarin Hans Lankari Artjärveltä. Eipä ihme, että Eräs esikaupungin kasvatti hulluksi tekeydyttyään kerran osoitti vahtimestarille likakaivon vetopiippua ja kysyi, jos sinä olet oikea artjärveläinen muurarin hanslankari niin sanoppa montako tiiliä tuohon piippuun on muurattu. Tulkoon vielä mainituksi, että vartijasakki, perin harvoin poikkeuksin, oli kerätty kaikista hylkiöistä ja hyönteisistä, sellaisista, jotka eivät ole milloinkaan kyenneet rehellisellä työllä ja toimella itseään elättämään. Mutta sellainen hyvin sopi sen ajan komentoon ja oloihin. Syksyllä 1918 eri paikoissa laillisesti kuolemaan tuomittujen joukko siirrettiin Suomenlinnasta ensin Lahteen siitä syystä, ettei Suomenlinnassa ollut enää pyöveleitä. Sikäli kuin kuolemantuomiot saivat lopullisen vahvistuksen, telotettiin tästä joukosta Lahdessa muistaakseni kahdeksan miestä. Mutta Lahdessakin kieltäytyivät pyövelit moista työtä jatkamasta ja niin tuotiin kuolemaa odottava joukko viipurien juuri samoihin aikoihin, kuin Saksassa alkoi keisarivallan kumous. Samassa täpettävien joukossa oli oululainen sanomalehtimies, Porin rintaman päällikkö Hannes Uksila. Tämän kirjoittaja, elinkautisten murjun asukas, pääsi Hannes Uksilan sekä muiden tuttavien kuolemaan tuomittujen kanssa kosketukseen. Lyhyet tapaamisen hetket olivat sangen virkistäviä, vaikkakin niistä koitui H. Uksilalle ikävyyttä. Eräs vartija Linden, liikanimeltään pyöveli, hoksasi meidän sanomalehtivaihdon ja alkoi siitä ärhentää Uksilalle. Tämä pyöveli meni niin pitkälle, että ojensi pistoolinsa Uksilaa kohti ja, kun se onneksi ei sillä kertaa lauennut, niin siitä suuttuneena hän laukasi panoksen kattoon. Uksila sai tuosta vesikoppia ja sairastui siellä pahasti. Töintuskin äänenkähöyden vuoksi hän sai sanotuksi tämän kirjoittajalle näkemiin, kun kuoleman joukkoa taas lähdettiin käsikytkimissä kuljettamaan takaisin Suomenlinnaan. Mutta toki emme turhaan sanoneet näkemiin. Entistään ehompi oli jälleen näkemisen ilomme taas kesällä 1920 Lappeenrannan vanhassa helvetissä. Viipurin sotilasvarastoihin jäi venäläisiltä paljon kaikenlaista arvokasta tavaraa se oli sotasaalista ja sellaisenaan olisi kaikki ollut valtiolle kuuluvaa. Mutta ennen kuin varastoja ehdittiin valtion viranomaisten taholta luetteloida, jos niitä laisinkaan luetteloitiin, käveli kaikki käypä tavara valkorosvojen mukana. Iljettävää oli moinen rosvoaminen, semminkin kuin se kauttaaltaan oli niin julkista. Meidän kesken sitä nimitettiin besorkkaamiseksi, sillä tuo sanonta ei tuntunut niin ruovilta kuin varastaminen, tai rosvoaminen. Yksi kouraan tuntuva esimerkki mainittakoon. Eräs johtaja löysi kasarmin alueelta kallisarvoisen sähködynamon. Hän teetti vangeilla vahvan puulaatikon ja pakkautti dynamon siihen. Raskasta esinettä käsitellessä täytyi olla joukko miehiä työssä. Ja sitten se raskas pakkalaatikko hävisi paikalta. Parin vuoden kuluttua edelläkerrotusta yriteltiin Viipurissa asetella syytteeseen joitakin sotasaalisrosvoja. Siinä tuli esille myös edellä kerrottu dynamo, joka oli kulkenut entisen vankilaherran talon kellariin. Kuulusteltiin entistä johtajaherraa ja kuulusteltiin toisiakin herroja, mutta katsottiin, ettei voida pitemmälle mennä. Asia näyttäytyi sellaiselta, että liian suuri joukko viipurilaisia valkorosvoja olisi tullut ilmi, jos syvemmälti olisi pengottu asioita. Sksippä, koska kuulusteluissa ei mitään erikoisempaa todistettavasti ilmennyt, asiat saivat peittyä villasella ja kaikki rosvot saivat pitää saaliinsa. Vuoden 1918 lopussa ensimmäisissä Armonpaloissa vapautui suuri joukko Viipurin linnan asukkaita, mutta aika suuri oli vielä raskaan sarjan miesjoukko, joka 1919 keväällä siirrettiin Lahteen niin sanottuun Hennalan helvettiin. Jo talvella oli Hennalan asukkaat siirretty Riihimäelle. Lahdessa vietettiin kesä ja sitten Mannerheimin, Armonpalan, tultua syksyllä 1919 saatiin siirtyä Riihimäelle. Saman vuoden lopussa kävivät Riihimäellä sosiaalidemokraattiset, maalaisliittolaiset sekä nuorsuomalaiset edustajaherrat tiedustelemassa meidän, punikkien, mielipiteitä tekeillä olevan armahduslain perusteluiksi. Ja niin armahduksen, tipra, Taas tuli 1920 alkupuolella. Mutta raskas sarja jäi edelleen sinne, siirtyäkseen yhä linnasta linnahan. Niin päättyi Viipuristakin lähteneiden linnamatka viidenteen majailupaikkaan, kuuluisaan Tammisaareen. Kesällä 1921 tulleen armahduslain nojalla sieltä yksi ja toinen on vähin erin vapautunut, mutta eivät vielä kaikki ole vapaudessa. Luku, muistelmia Turun vankileiriltä. Olimme Turun itäisellä asemalla Halkovaunuja purkamassa. Halkosahan vieressä olevan tehtaan torvi soitti ruokatunnille. Työläiset, joista suurin osa oli naisia, tulivat ulos, mutta osa jäi tehtaalle. Ikkunoilla istuen söivät he eväitään. Nähtyä meidät vangit alkoivat laulaa kansainvälistä lauloivat ja söivät, joskus huudellen rohkaisevia sanoja meille, ettemme sortuisi piikkilanka-aitojen sisäpuolella olevien kivimuurien sisään, vaan jaksaisimme odottaa vapauden päivää, joka varmaan oli kerran koittava. Oli jo syksy. Sataa tihutteli hienoa vihmaa. Mutta ulkona oli sittenkin parempi olla kuin ummehtuneessa murjussa. Joku maanviljelijä oli kaivanut perunoita läjille pienellä peltotilkullaan, joka sijaitsi halkotarhan ja mainitun tehtaan välillä. Koko aamun olin hautonut ajatusta, miten voisin saada perunoita edes yhden pakillisen. Työni lomassa olin koettanut käydä siellä päin. Kokeilin kuinka kauaksi vartijat ja vahdissa olevat sotamiehet päästävät. Vartija ehkä olisi päästänytkin edemmäksi, mutta sotamiehet, jotka olivat Suomen ruotsalaisia eivätkä osanneet Suomea, eivät laskeneet. Monasti täytyi heidän huutaa, stop, ja kohottaa kivääriään ennen kuin uskoin, että he tarkoittavat täyttä totta. Ikkunalla istuskelevat naiset olivat tämän myös huomanneet, ja pari heistä tuli pellolle. He ottivat esilinaansa perunoita, aikoen tuoda minulle. Sotamies kohotti taas kiväärinsä. Odotin perunain tuojia. Vartiakin saapui paikalle, kehottaen minua palaamaan työhöni. En kuitenkaan totellut häntä. Perunain mieliteko oli suurempi kuin hänen uhkauksensa. Oli enää vain muutama metri minun ja perunoita tuovien naisten välillä. Silloin vartija ojensi Browninkinsa, pysäytti naisetkin ja kysyi kenen perunat ovat ja onko naisilla oikeutta niihin. Ei nämä meidän ole, mutta kukaan ei voi kieltää näin vähäistä määrää, kun näkee kuinka mielellään vangit niitä haluavat, vastaa eräs naisista. Vartija ei kerinnyt vastaamaan siihen mitään, kun maanviljelijä itse saapui hevosineen pellolle ja antoi luvan ottaa perunat. Vartijan käskystä pudottivat naiset perunat maahan ja vasta siitä sain ne poimia itselleni. Pakkiin ei mahtunut paljoa. Loput laitoin ryssän puseroni sisään. Nyt odottelin iltaa päästäkseni nauttimaan arteestani. Olisin mielelläni antanut toisillekin vangeille osan, mutta vartija ei antanut sitä tehdä. Työstä tultuamme pidettiin numerohui odottelin hyvätuulisena. Ajattelin lämpöisiä perunoita illalliseksi. 734. Täällä vastasin minä. Päävahtiin, Mars. Korvani alkoivat soida. En oikein uskonut, mitä kuulin, mutta tottelin vaistomaisesti. Pieni vääräsäärinen, ilkeän näköinen vääpeli tuli kansliasta ja hänen jälessään vartija avainnippu kädessään. Vartija saattoi minut päävahtiin, pysähtyi kellarin suulle, vilkasi minua ja sanoi neljä päivää karhunkoppia tottelemattomuudesta ja lukuisista karkausyrityksistä. En sanonut sanaakaan. Se ei olisi auttanut asiaa astelin hammasta purren niljakkaisia rappusia alas kellariin. Raskas ovi sulkeutui jälkeeni. Olin pimeässä. En eroittanut muuta kuin heikon harmaan kajastuksen jostain katon rajasta. Seisoin pitkän aikaa liikkumatta, kuuntelin. Kuulin, kun vesipisarat putoilivat. Laskin niitä itsekseni hiljaa: 732, 733, 734, sehän oli minun numeroni. Lausuin sen ääneen. Naurahdin ja vastasin: Täällä. Täällä huusin lujempaa ja sitten nauroin omille mielikuvilleni. Jalkojani alkoi väsyttää. Muistin perunat povessani. Nekin painoivat. Vetäsin puseron nuoran vetosolmun auki. Perunat putosivat lattialle, hypellen ja kieriskellen sinne tänne, kunnes taas oli hiljaista. Huokasin syvään. Aloin tähystellä ympäristöäni. Aloin hämärästi eroittaa seiniä ja lattiasta sen osan, mihin valo hämärästi lankesi. Koetin eroittaa jonkin tapaista lavitsaa, mutta sitä ei ollut. Lattia oli kostean niljan peitossa. Ei voinut siihenkään istua. Koetin seinää kädelläni. Sekin oli kostea, hikihelmillä koristettu. Jokainen paikka oli kylmä ja märkä. Kylmänväristys kulki yli selkäni, kun vettä tipahti paljaalle niskalleni. Korjasin vaatteitani tiiviimmin ympärilleni. Onneksi olin aamulla kietonut jalkaini ympärille puhtaat rätit, joten jalat olivat säilyneet kuivina koko päivän eikä lattian kosteus päässyt puolentoista tuumaisen puuanturan läpi. Velin lippalakin niin syvälle päähäni kuin suinkin. Kädet nyrkissä kainalojen alla, käsivarret ristissä rinnan yli kyyristyin seinän viereen kantapäilläni istuen. Suljin silmäni ja ajattelin asemaani. Olin kuullut, että moni on jäykistynyt näissä epäterveellisissä komeroissa kylmyydestä. Tulisikohan se minunkin osalleni? Aivot askartelivat näissä pelokkaissa mietteissä kauan. Säpsähdin. Kuka se oli? Joku napsautti sormellaan päähäni. En välittänyt, toistakoon sen, ajattelin. Kuuntelin, odotin, ei kuulunut mitään. Vesi vain tippui katosta entisessä tahdissaan. Nostin viimein pääni ylös, aukasin silmäni, mutta en nähnyt mitään. Tunnustin päätäni. Suuri vesipisarahan se vain oli katosta tipahtanut. Ei kukaan ollut minun kajonnut. Jalkojani pisteli kuin neuloilla. Luonnottomassa asennossa olivat ne puuttuneet. Siksi lähdin kävelemään. Nostin kädet eteeni, etten seinään törmäisi. Mitähän se oli? Puuanturan alla murskaantui jotain pehmeää, niin perunahan se oli. Nälkä alkoi vaivata. Etsin jalallani toista perunaa. Löysinkin, pyyhkäsin ensin housunlahkeeseen enempää likaa pois, sitten puserooni. Hampain yritin vielä raapia kuoria pois ja sitten söin sen. Etsin toisenkin perunan. Se oli suurempi. Lopetettuani ateriani kävelin edestakaisin pimeässä. Lämmittyäni siten kyykistyin taas entiseen asentoon lepäämään. Hannes Mäki. Luku Hämeenlinnan vankileiri. Surullisia lehtiä voidaan kirjoittaa Hämeenlinnan vankileiristä, jossa säilytettiin sekä mies- että naisvankeja. Lähes kymmenen tuhatta punikkia sai viettää siellä mitä synkimmät ajat. Vielä syyskuun 15 päivänä, jolloin jo kuulustelujen ja tuomioiden perusteella oli laskettu paljon vankeja pois, oli virallisten tietojen mukaan Hämeenlinnan vankileirillä miehiä 1894 ja naisia 82, eli yhteensä 1976. Näistä oli tällöin sairaalassa 262 vankkia. Olosuhteet olivat yleensä samantapaiset kuin muillakin vankileireillä. Sama kurjuus ja hätä vallitsi hämeenlinnan vankileirin piikkilanka-aitauksen ja muurien sisäpuolella kuin muissakin vankilahelveteissä. Päivästä päivään kävi nälkä yhä kovemmaksi ja vaati uhrin toisensa jälkeen. Varsin kuvaava on erään vangin vaimolleen lähettämä kirje, joka on päivätty 11. päivä lokakuuta 1918. Kirje on siis ajalta, jolloin vankileirioloja oli vakiinnutettu ja jolloin yleisen mielipiteen painostuksesta oli tehty niitä ja näitä parannuksia. Mainittu vanki kirjoittaa. Elämä täällä siitä lähtien, kun ruokapakettien tuontilakkautettiin, on alkanut kammottaa, sillä ruoka on tavattoman huonoa ja sitäkin on saanut kovin vähän, varsinkin ne, jotka eivät ole onnistuneet pääsemään töihin. Ruokaannoksemme on ollut pieni pala leipää ja yksi kolmasosa silliä aamulla ja kuivatuista juuriksista ja hapankaalista keitettyä soppaa, johon höysteeksi on pantu jonkun verran joko lihaa, joka usein on pilaantunutta tai suolattua ja toisinaan myös pilaantunutta turskaa päivälliseksi. Päivällisannokseen kuuluu vielä 3-4 suupalan suuruinen leipäannos ja yksi kolmasosa silliä ja kolme kertaa viikossa 25 grammaa voita. Tässä on työssäkäymättömien ruoka. Työssäkäyvät saavat vielä illalliseksi joko soppa-annoksen ja pienen murikan tai sillinpalan ja murikan. Mutta työhön pääsyn mahdollisuutta ei ole kuin puolella vankimäärästä. Kyllä se kesäinen näytelmä oli kamala. Tuskin ihmiskieli kykenee sitä kaikkea kertomaan. Ajatteles, että kuolleita ajettiin kahdella hevosella lakkaamatta, mutta sittenkään ei ehditty tarpeeksi hautaan kuljettaa, vaan karttui niitä ruumishuoneeseen suuria pinoja. Haisemisen ehkäisemiseksi täytyi kylvää kalkkia kerrosten väliin. Iltasin löytyi ruumiita pitkin nurkkia ulkosalta. Vangit olivat tuskissaan etsineet rauhallisempia paikkoja, joihin olivat kaikessa rauhassa nukahtaneet mitä erilaisimpien asentoihin kyllä täällä tottuu näkemään mitä järkyttävimpiä tapauksia. Eilen esimerkiksi oli yksi sellainen. Eräs pitkällisestä nälästä kuihtunut vanki sai pyörtymyskohtauksen ja kaatui tunnotonna maahan. Tunnotonna hänet kannettiin sisään, jossa hän tuntoihin tulematta uikutti, antakaa leipää, vieden tuon tuostakin kättään suutansa kohti. Kun käsi oli tyhjä, tuntui ikään kuin hän olisi vihasta murissut sekä uikutti uudestaan, antakaa leipää. Tuntoihin tulematta tämäkin toveri vietiin sairaalaan, jossa kuolema lienee hänet vapauttanut kärsimyksistään. Sanomalehtiä täällä kaipaisi kovasti, mutta niiden tuonti on luvatonta. Noin kirjoittaa mainittu vanki, ja kieltämättä hän olisi kirjoittanut enemmänkin, jos ei olisi ollut pelkoa, että kirje joutuu pyöveleiden huostaan. Sairaustapaukset olivat Sangen yleisiä. Vankileirillä sanotaan olleen 850 isorokkotapausta valtiollisten vankien kohtelua koskevan välikysymyksen aiheuttamassa keskustelussa eduskunnassa toukokuun ensimmäinen päivänä 1919 esitettiin useita epäkohtia Hämeenlinnankin vankileiriltä. Tällöin esitettiin muun muassa virallisia raportteja, joita ei suinkaan voida pitää liioiteltuina. Raportissa Hämeenlinnan vankileiriltä 30. päivä kesäkuuta 1918 ilmoitetaan muun muassa, kurjuus kasvamistaan kasvaa. Pian lääkärit ja sairaanhoitajattaret eivät jaksa sitä nähdä, toinen toisensa jälkeen he eroavat, eikä maksamalla suuriakaan palkkoja voida saada uusia. Sairashuoneella on 1300 sairasta, polikinikkaan otetaan vastaan 500 heikointa päivässä. Ruoka on niin huonoa, ettei sillä elä, siitä suuri kuolevaisuus. Kaloriamäärä oli tavallisesti 750, vaikka sitä määrää vähän korotettaisiin, ei se riitä, katso kirjoituksesta, Helsingin vankileirit, dosentti Tikerstentin lausunto ihmiselle välttämättömästä kaloriamäärästä, sillä vangit ovat niin nälkientyneet ja lisäksi tulee ottaa huomioon muut epäkohdat. Omaiset koettavat lähettää ruokaa nälkäkuoleman estämiseksi, mutta senkin ovat kieltäneet. Jollette anna parannuksia, niin kuinka kauan voitte tehdä tätä niin toivottomalta näyttävää työtä. Seuraavasta raportista ilmenee, minkä tähden vankilaviranomaiset kielsivät ruoan lähettämisen ulkoapäin. Raportissa 23. päivä heinäkuuta sanotaan, on kielletty minulle uskottuun leiriin ruoan ynnä muiden lähettäminen, koska vangit saavat tarpeeksi hyvää ruokaa paremmin kuin kunnon kansalaiset. Hämeenlinnan vankileirillä tapahtuneet virkailijain huijaukset tulivat kuuluisiksi. Nostettiinpa oikeusjuttukin heitä vastaan ja tällöin paljastui kaameita tosiasioita. Vangit olivat esitettyjen todistusten mukaan joutuneet säälimättömien vartijain ja direttoreen kynittäviksi. Eräs todistaja oli vankileirin makaseinissa käydessään nähnyt suuren laatikollisen kelloja ja ottanut yhden sellaisen perineen, koska apulaispäällikkö E. Kianlinna oli antanut siihen luvan, sanoen, täältä ne ovat niitä saaneet. Vankien vaatteet olivat joutuneet myös valkoisten ryövärien saaliiksi. Eräät vankilaviranomaiset olivat myyneet vangeilta ryövättyjä ja vankileirillä kuoleiden punikkien vaatteita lumppuina eräälle myllymäkeläiselle lumppujen ostajalle, joka vedätti niitä vankileiriltä kuusi kuormallista. Valkoisten virkailijan kähvelyksistä mainittakoon muun muassa, että esille tulleessa oikeusjutussa oli eräs konttorissa työskennellyt nainen selittänyt toimineensa pakettien avaajana heinäkuun aikana ja oli tällöin vangeille lähetetyissä paketeissa tullut rahaa keskimäärin 50 markkaa päivässä nämä rahat annettiin tirehtöörille ja menivät sitä tietä menojaan. Tirehtööri oli ottanut vankien paketeista ruokaakin. Kun sittemmin vankileiri, joka oli muutettu Hämeenlinnan pakkotyölaitokseksi, hävitettiin, siirrettiin naisvangit Hämeenlinnan kuritushuoneeseen. Täällä joutuivat poliittiset naisvangit, joiden joukossa oli entinen SOSDEM. Puolueen naisedustajiakin, täydellisesti tavallisten rikosvankien asemaan, eivätkä saaneet nauttia edes sitä ruokaa, mikä heille ulkoapäin lähetettiin. Hämeeninnan vankileiri on jättänyt siellä olijoihin poislähtemättömän muiston. Mutta se on samalla antanut monta opetusta. Nämä opetukset säilyvät mielissä ja terästävät siellä viruneita punikkeja työskentelemään työväenluokan puolesta. Eräs Tammisaaren vankileirin vartija. Luku, oikeuslaitos luokkakoston välikappaleina. Valtiorikosoikeuksien luonne. Kun kenttäoikeuksien samittain jakelemat pikatuomiot viimein useita viikkoja sotatoimien jälkeen alkoivat synnyttää vastustusta eräissä porvarillisissakin piireissä, lopetettiin vähitellen punaisten kaameat telotukset metsissä ja sorakuopilla ja siirryttiin muodollisesti laillisuuden uomiin. Kenttäoikeuksien tilalle perustettiin surullisen kuuluisat valtiorikosoikeudet ja niissä ruvettiin jakamaan oikeutta oikein lain kirjaimen mukaisesti. Mutta näiden oikeuslaitosten tuomiot eivät olleet sen perusteellisempia eikä harkitumpia kuin kenttäoikeuksienkaan. Kuolemantuomiot tosin vähenivät, mutta valtiorikosoikeuksien langettamat kuritushuonetuomiot olivat yhtä summittaiset kuin kenttäoikeuksien kuolemantuomiot. Suomen silloiset lait eivät tunteneet minkäänlaisia valtiorikosoikeuksia. Havaittiin myös, että lakien mukaan ei kymmeniin tuhansiin nousevaa vankimäärää keritä vuosikausiin tuomitsemaan. Mutta vapaaksikaan ei noita roistoja haluttu laskea. Taantumukselliset oikeistolehdet kehoittivat sen tähden rikoslain sivuttamiseen ja puolustivat kapinavankien jättämistä erikoisten sotaoikeuksien tuomittaviksi, koska oli katsottava tosiasioita silmiin eikä sallittava lakipykälien soaista katsetta. Ja kuitenkin selitti valkoinen hallitus taistelleensa lain ja järjestyksen palauttamisen puolesta. Kapinallisten tuomitsemiskysymyksessä oli merkillinen Helsingin lakimiesten kanta. Erästaantumuksellinen lehti kirjoitti keväällä helsinkiläisten lakimiesten suhtautumisesta punavankeihin seuraavaa. Parissa pääkaupungin yksityisessä neuvottelukokouksessa ovat täkäläiset lakimiehet olleet yksimielisiä siitä, että kapinoitsijoita. Ei voida tutkia eikä tuomita vallitsevan lain mukaisesti sekä lausuneet toivomuksenaan, että ylipäällikkö hänelle annetun vallan perusteella ja koska maata ei voi lain edellyttämillä keinoilla rauhoittaa, määräisi asetettavaksi sotaoikeuksia sekä samalla määrittelisi ne perusteet, joiden mukaan syylliset näissä oikeuksissa olisivat tuomittavat että suunnitellut poikkeukselliset Suomen oikeuslaitokselle tähän asti tuntemattomat tuomioistuimet saataisiin näyttämään laillisilta, pantiin porvarillinen valtiokoneisto siihen suuntaan työskentelemään. Porvariston täydellisessä kontrollissahan olivat kaikki lainsäädäntälaitokset. Eduskunnassa oli vain yksi mies, joka edes väitti edustavansa työväestöä. Tynkäeduskunta antoikin toukokuun 29. päivänä 1918 erikoisen lain valtiorikosoikeuksista kapinallisten tuomitsemiseksi. Alkuperäinen suunnitelma sotaoikeuksista oli hiukan sievistetty. Uuden lain perusteella kyhättiin kokoon kokonaista 140 valtiorikosoikeutta, jotka olivat luonteeltaan osittain sotaoikeuksia, osittain siviilioikeuksia. Jokaisessa tuomioistuimessa oli viisi jäsentä, joista puheenjohtajan ja yhden muun tuli olla juridisesti sivistynyt, yhden tuli olla upseeri, ja kahdesta jäljellä olevasta oli tavallisesti toinen joku työnjohtaja ja toinen opettaja. Oikeusistuimen luokkaluonteesta ei voinut olla epäilystä. Luomioperusta. Tynkäeduskunnan hyväksymän lain ensimmäisessä pykälässä säädetään, että valtiorikosoikeuksissa tuomitaan rikollisista teoista, jotka sisältävät avunantoa vuonna 1918 sattuneeseen kapinaan Suomen laillista valtiovaltaa vastaan tai jotka ovat tähän kapinaan nousun yhteydessä. Vähän ennen kuin perustetut valtiorikosoikeudet aloittivat toimintansa, lähetti tutkintoasiain päällikkö Majuri Gustav Aminov valtiorikosoikeuksien syyttäjille kiertokirjeen, jossa annettiin seuraavat ohjeet siitä, minkälaisia rangaistuksia on syytetyille vaadittava. Niin kuin tiedätte on se laitos, jonka toimesta sotavankeja tutkitaan ja jonka päällikkönä minä olen, sotilaallinen, ja edustan tässä ominaisuudessani siis armeija. Vankien alustavaa kuulustelua ja tutkintotyötä suunnittelin sillä edellytyksellä, että vangit tultaisiin tuomitsemaan sitä varten asetetuissa sotaoikeuksissa, joissa oikeudenkäynti on enemmän tai vähemmän summittainen, tarkoittain asioiden nopeaa käsittelyä. Kun tiedossani oli, että 60 000 vankia on tuomittavana, syntyi kysymys siitä millä tavalla niitä nopeimmin, mutta samalla kyllin tehokkaasti alustavasti tutkittaisiin ja syyllisyys todistettaisiin. Toivottavaa on, että joskin vangit nyt tuomitaan siviilioikeuksissa, menettely niissäkin tulee olemaan ilman niitä muodollisuuksia ja sitä perinpohjaisuutta, johon olemme tottuneet. Laki näistä valtiorikosoikeuksista tarkoittaakin sitä ja onkin antanut niille osaksi sotilaallisen leiman. Mitä tehtäviin rangaistusvaatimuksiin tulee, niin pyydän sitä varten esittää armeijan tahdon ja toivomuksen seuraavasti. Kuolemanrangaistusta on vaadittava johtajille, sotilaspäälliköille, sotaagitaattoreille, murhaajille, ryöstäjille ja muille roistoille. Mitä taasen tavalliseen punakaartilaiseen tulee, niin ei ole syytä kenenkään kuvitella, että he olisivat taistelleet minkään aatteen puolesta. Syyttäjille ja oikeuksille olen lähettänyt sitovat todistukset siitä, että punaiset olivat Venäjän sotajoukkojen ja hallituksen kätyreinä Suomessa. Tavalliselle punakaartilaiselle on siis vaadittava ankaraa edes vastuuta maanpetoksesta ja valtiopetoksesta. Tässä kiertokirjeessä esitetyt periaatteet muodostuivatkin määrääväksi ohjeeksi valtiorikosoikeuksien toiminnassa. Mutta kaikista huolellisista valmisteluista huolimatta joutuivat valtiorikosoikeudet vieläkin kulkemaan selvästi laittomuuden tielle. Kompastuskiveksi muodostui varsinkin syytös maanpetoksesta, johon Aminovkin ohjekirjeessään viittaa. Lain kirjaimellista tukea tuomioille etsittiin näet niistä rikoslain määräyksistä, jotka koskevat valtiopetosta, mutta näiden määräysten perusteella ei voitu ketään tuomita kuolemaan. Mutta kun lain säätämät lievät rangaistukset eivät tyydyttäneet porvaristoa, niin tekaistiin teoria, että Suomi olisi muka ollut sodassa Venäjää vastaan, minkä vuoksi punaiset olisivat joutuneet auttamaan vihollismaata ja siten tehneet itsensä syypääksi maanpetokseen. Lain mukaan voitiin maanpetoksesta rannaista kuolemalla, joten tämä teoria tuli suureksi lohdutukseksi kostonhimoiselle porvaristolle. Täten saattoivat valtiorikosoikeudet jatkaa kenttäoikeuksien keskeytynyttä työtä ja jaella kuolemantuomioita aivan laillisuuden puitteiden sisällä. Mutta porvarien keksimä maanpetosteoria on tavattoman hatara ja vailla vähäisimpiäkään todellisia perusteita. Omissa virallisissa lausunnoissakaan ei valkoinen hallitus muistanut puhua maanpetoksesta. Siitä ruvettiin mainitsemaan vasta sen jälkeen, kun havaittiin se porvaristolle eduksi. Eduskunnassa keväällä 1919 käydyssä väittelyssä osoitettiin, että esimerkiksi senaatin päätöksessä huhtikuun toinen päivältä 1918, jolloin Viapori julistettiin Suomelle kuuluvaksi, ei mainita mitään, että Suomi ja Venäjä olisivat olleet sodassa keskenään. Myöskään ei Venäjää vastaan ollut julistettu sotaa, eikä Venäjäkään ollut julistanut sotaa Suomea vastaan. Päinvastoin oli kohdellut Suomea Sangen suopeasti myöntämällä sille itsenäisyyden ja niin edelleen. Tuollainen sodanjulistus olisi ollut välttämätön ennen kuin kansalaisia voitaisiin ruveta tuomitsemaan maanpetoksesta. Ja minkälaiseen ristiriitaan valkoinen hallitus itse joutui? Luokkasodan aikana vangiksi saadut venäläiset sotilaat armotta tapettiin. Jos Suomi ja Venäjä olisivat todellisuudessa olleet sodassa keskenään, niin tekivät valkoiset itsensä syypäiksi kansainvälisten lakien törkeään loukkaukseen. Edelleen senaatin tiedonannossa toukokuun kahdeksas päivältä sanotaan yksinkertaisesti, että kapinaliike, joka tarkoitti laillisen yhteiskuntajärjestyksen kumoamista, on saatu voitolliseen loppuun. Julistuksessa ei nytkään sanallakaan puhuta, että sota Venäjää vastaan olisi voitettu tai että sitä olisi edes ollut olemassakaan. Porvariston sanomalehdet puhuivat myös ainoastaan kapinasta, kansalaissodasta ja vapaussodasta. Suomen lakien mukaan saatettiin näihin osaottaneita tuomita vain valtiopetoksesta, josta ei ollut kuolemanrangaistusta säädettynä. Kun lokakuun 30. päivänä 1918 annettiin ensimmäinen armahduspäätös, jonka perusteella vankileireiltä vapautui muutamia tuhansia vankeja, puhutaan vielä tuossakin päätöksessä vain aseellisesta kapinasta laillista yhteiskuntajärjestystä vastaan, eikä siis vieraan vallan sodasta Suomea vastaan. Kaikissa asiakirjoissa viitataan vain valtiopetokseen ja kuitenkin langetettiin valtiorikosoikeuksissa ainakin 555 kuolemantuomiota, joista noin 200 pantiin täytäntöön. Maanpetoksesta säädettyä kuolemanrangaistusta ei olisi lakien mukaan voitu langettaa yksinomaan valtiopetokseen syyllisille. Siksi tuomioiden perusteella toimitetut telotukset muodostuivatkin selvästi oikeusmurhiksi, joille ei voida saada laillisuuden verhoakaan valtiorikosoikeudet langettivat kuolemantuomioita myös murhista syyllisille tai syytetyille henkilöille. Tavalliset murhajutut eivät olisi kuuluneet poikkeuksillisille valtiorikosoikeuksille, vaan yleisille, säännöllisille oikeuslaitoksille. Valtiorikosoikeuksillehan oli selvästi jätetty käsiteltäväksi vain kapinarikokset. On aivan luonnollista, että murhasta tuomittiin henkilöitä kuolemaan varsin hatarilla perusteilla. Ei ole lainkaan harvinaista, että aivan syyttömiä henkilöitä on kärsinyt korkeimman rangaistuksen. Lokaan tallattiin sivistyskansojen tapa huolehtia siitä, että oikeusrikoksia ei tapahtuisi, eli ettei syytön tulisi rangaistukseen tuomituksi. Suomi, joka tuntee suurta loukkausta, jos sen asema sivistysmaana asetetaan kyseenalaiseksi, rikkoi muussakin suhteessa sivistysmaiden traditioneja. Tavallisestihan rikosta rangaistaessa sovellutetaan lakia, joka oli voimassa rikoksen tapahtuessa. Valkoinen Suomi sen sijaan laati kapinallisten tuomitsemisesta lakeja vasta sen jälkeen, kun kapina jo oli kukistettu. Vasta luokkasodan jälkeen hän asetettiin toisenlaisia oikeusistuimia kuin mitä teon tapahtuessa voimassa ollut laki edellytti. Arpajaistuomiot. Entä minkälaista oli oikeudenjako valtiorikosoikeuksissa? siitä huolimatta, että juttujen käsittelyä ja tuomioiden langettamista yritettiin yhdenmukaistuttaa, muodostui tuomitseminen ikään kuin arpapeliksi, jossa pelkkä sattuma saattoi ratkaista vangin kohtalon. Syytökset, joista eräissä oikeuksissa pääsi parin vuoden rangaistuksella, saattoivat toisissa päättyä kuoleman tuomioon. Tuomioistuinten tuomarijäsenet ovat itse kertoneet, miten erässäkin tapauksessa valtiorikosoikeuden osastoon tuli uusi tuomari. Ensimmäisenä syytettynä oli eräs punakaartilainen, joka teki jonkun verran epämiellyttävän vaikutuksen. Päätöstä tehtäessä lausui mielipiteensä ensimmäisenä mainittu uusi puheenjohtaja virkkoen: "Minä olen valmis tuomitsemaan, kuolemaan." Oikeuden toisen lakimiesjäsenen tiedustaessa ihmeissään perusteita vastasi innokas puheenjohtaja valtiopetoksesta vasta kuultuaan, että valtiopetoksesta ei lakien mukaan voida tuomita kuolemaan, luopui puheenjohtaja ehdotuksestaan, kun tuntui olevan vaikeata syytettyyn nähden sovelluttaa maanpetospykälääkään. Äänestyksen jälkeen tuomittiin tämä epämiellyttävä punakaartilainen rumutensa vuoksi neljäksi vuodeksi kuritushuoneeseen. Tammisaaressa toiminut valtiorikosoikeuden 77. osasto tuli erittäin kuuluisaksi ankarista tuomioistaan. Tavallisen punakaartilaisen tuomio vaihteli melkeinpä ulkomuodon perusteella kahden vuoden ja kuoleman rangaistuksen välillä. Harvoin olivat tuomiot kahdeksalla vuotta lievemmät, vaikka syytetty olisi ollut miten syytön tahansa. Lakimiehet huvittelivat kerran lyömällä 77. osaston päätöksestä vetoa. Tutkintotuomari, joka oli erään vangitun tutkinut, väitti puheena olevan osaston syyttäjälle, että jopa saitte kerrankin sellaisen miehen, joka oikeuden täytyy vapauttaa. Vangittu ei ollut kuulunut Punakaartiin, hänen ainoana tehtävänä oli ollut sanomalehtien myynti Turun kaduilla. Syyttäjä tunsi tuomioistuimen ja löi vetoa. Syyttäjä voittikin, sillä vangittu tuomittiin elinkaudeksi kiihotuskirjallisuuden levittämisestä. Esikuntien lausunnot. Häpeälliset ovat niin sanottujen suojeluskuntien esikuntien lausunnot, joille useat tuomiot perustuivat. Vangittuina olevien punakaartilaisten kotipaikkakunnalla toimivien suojeluskuntien puoleen käännyttiin tarkoituksella saada todistuksia vangituita vastaan. Nämä esikuntien lausunnot olivat paikkakuntien porvariston surkeita sisunpurkauksia. Niissä ei häikäyty sanoa minkälaisia valheita tahansa, kunhan vain paikkakunnalla epämiellyttävistä työläisistä päästiin. Lainatkaamme näytteeksi joitakin esikuntien lausunnoita, joita on olemassa tukuttain. Forssan suojeluskunnan esikunnan kirjelmässä, jonka on allekirjoittanut Länsi-Suomen pankin Forssan konttorin johtaja Juho Kivikoski lausutaan seuraavaa. Forssan suojeluskunta Esikunta Forssa, toukokuun 21. päivä 1918. Riihimäen suojeluskunnan Esikunnalle Koska olemme kuulleet, että yksi täkäläisten sosialistien kaikkein punaisimpia, täkäläisen rautatien kapina-aikainen komisario ja suurisuinen agitaattori N. N. on vankina Riihimäellä, pyydämme kohteliaimmin, että koittaisitte päästä hänestä mahdollisimman huomaamattomalla tavalla. Forssanjokioisten esikunnan sinetti Juho Kivikoski Lausunto ei ole tosin valtiorikosoikeudelle osoitettu, mutta palvelee kuitenkin samaa tarkoitusta. Jaakkiman suojeluskunnan esikunta antoi sangen kuvaavan lausunnon säännölliseksi ja maltilliseksi tunnetusta työmies Johan Fredrik Korhosesta, ja ehkä juuri tämän lausunnon perusteella henkilö tuomittiin Tammisaaressa 12 vuodeksi kuritushuoneeseen, ja voi vain sattumaa kiittää, että ei lausunnon perusteella saanut kuoleman tuomiota. Lausunto kuuluu. Jaakkiman suojeluskunnan esikunnan lausuntotyön. Johan Fredrik Kallenpoika Korhosesta siihen nähden, että vangittu on ollut täällä paikkakunnan kauhuna, ja ilman häntä ja hänen veljään, ei luultavasti tällä paikkakunnalla olisi mitään selkkauksia tullut, ehdotamme täten, että hänet tehtäisiin vaarattomaksi. Täällä ei häntä ainakaan tulla kaipaamaan, eikä yhteiskunta tule sellaista miestä suremaan. Jaakkiman suojeluskunnan esikunta Hän kaksois V. Lönkvist. esikuntapäällikkö Antti Kopsa, A. A. Fenander, Ernstesink. Suojeluskuntien esikunnille lähettämistä kyselykaavakkeista käy myös selville, millä häpeällisellä tavalla esikunnat niille esitettyihin kyselyihin vastasivat. Kysymyksessä oleva toveri, joka nykyään on hyvämaineinen kansalainen, tuomittiin esikunnassa mahdottomaksi koskaan olemaan järjestyneen yhteiskunnan jäsenenä, kuten jäljennöksistä näkyy. Kuitenkin on hän tänä päivänä perin järjestyneen yhteiskunnan jäsenenä ja sangen hyötyä tuottavassa työssä hän saa kiittää vain onneaan, että esikunnan suosittama hirttonuora sittenkin jäi häneltä käyttämättä. Kuten valtiorikosoikeuden päätöksestä otettu valokuvajäljennös osoittaa, tuomittiin toveri Herranen vaaditun kuolemantuomion asemasta elinkaudeksi kuritushuoneeseen, josta hän jonkun vuoden kuluttua, armahduksen, perusteella vapautui. Valtiorikosoikeuksien päätöksistä ei voinut valittaa eikä vedota. Sen sijaan sai anoa armoa, ja valtiorikosoikeuden ylioikeus antoi armonanomuksen esityttää itselleen ja jossakin tapauksessa lievensi tuomiota. Armonanomus, joka vangit usein pakotettiin tekemään, oli sanamuodoltaan häpeällinen. Useat kuolemaantuomitutkin kieltäytyivät anomusta tekemästä, vaatien itselleen oikeutta. Missään tapauksessa ei voida pitää häpeällisenä, vaikka vangit kurjissa olosuhteissaan anomukseen suostuivatkin, toivoen edes sen kautta saavansa lievennystä uhkaavaan kohtaloon. Useassa tapauksessa anomus tehtiin vangin tietämättä ja ilman allekirjoitusta, kuten toveri herrasenkin suhteen. Porvariston luokkakosto. Valtiorikosoikeuksien historia jää pois häpeätahraksi valkoiselle Suomelle. Se osoittaa, että oikeuden asemasta kohdistettiin työläisiin järjestelmällistä ja huolellisesti suunniteltua pirullista kostoa. Yksistään seikka, että valtiorikosoikeudet muutamassa kuukaudessa tuomitsivat kymmeniä tuhansia työläisiä, osoittaa, että tarkoituksena ei ollutkaan tuomitseminen tosiasioiden perusteella. Tuomiot olivat selvästi porvariston kostotuomioita työväenluokkaa vastaan. Tätä kostoa kohdistettiin erittäin ankarana niihin, jotka jo varhaisempina vuosina olivat toimineet työväenjärjestöliikkeessä. Valtiorikokseksi selitettiin sekin, että oli toiminut täysin laillisissa työväenjärjestöissä. Joulukuun 9. päivään mennessä vuonna 1918 olivat valtiorikosoikeudet tuomineet ehdottomaan vapausrangaistukseen 25 200 henkeä ja ehdolliseen 37 200. Saman ajan kuluessa oli valtiorikosylioikeus käsitellyt 26 600 armonanomusta. Kaikkiaan tuomittiin alioikeuksissa 67 788 vankia muutaman kuukauden kuluessa ja heidän yhteiset tuomionsa käsittävät noin 300 000 vuotta kuritushuonetta. Valtiorikosoikeuksissa annettujen tuomioiden suuruutta esittää seuraava taulukko kuoleman rangaistuksia, 554 miestä, yksi nainen, yhteensä 555. Kuritushuonetta elinajaksi, 882 miestä, neljä naista, yhteensä 886. Yli 12 vuotta vankeutta, 78 miestä. 10-12 vuotta vankeutta, 1204 miestä, yhdeksän naista, yhteensä 1213. 8-10 vuotta vankeutta 2527 miestä 18 naista yhteensä 2545. 7-8 vuotta vankeutta 4316 miestä 37 naista yhteensä 4353. 6-7 vuotta vankeutta, 531 miestä, 11 naista, yhteensä 542. 5-6 vuotta vankeutta, 2798 miestä, 59 naista, yhteensä 2857. 4-5 vuotta vankeutta, 3601 miestä, 61 naista, yhteensä 3662. 3-4 vuotta vankeutta, 6092 miestä, 152 naista, yhteensä 6244. 2-3 vuotta vankeutta, 29871 miestä, 1655 naista, yhteensä 31526. 1-2 vuotta vankeutta, 9922 miestä, 1792 naista, yhteensä 11714. Vuosi tai alle, 975 miestä, 153 naista, yhteensä 1128. Vankeusrangaistusta, 228 miestä, 46 naista, yhteensä 274. Sakkoa ynnä muuta 206 miestä, 5 naista, yhteensä 211. Yhteensä 63 785 miestä, 4 003 naista, yhteensä 67 788. Kansalaisluottamus tuomittiin menetetyksi 57 445 mieheltä ja 3 222 naiselta ja todistajiksi kelpaamatomiksi 5958 miestä ja 732 naista. Kaikista tuomituista oli 28,6 prosentti alaikäisiä. Lokakuun 30. päivänä annetun yleisen amnestian perusteella vapautettiin korkeintain neljä vuodeksi tuomitut ja täten vapautui ehdonalaiseen vapauteen noin 9800 vankia. Joulukuussa samana vuonna annetun toisen amnestian perusteella vapautui noin 6000 vankia. Loukokuun 21. päivänä 1919 annetussa armahduksessa säädettiin, että ne vapausrangaistusta kärsimässä olevat henkilöt, jotka osan otosta Kapinaan oli tuomittu enintään kahdeksan vuodeksi kuritushuoneeseen, tai joiden tuomion valtiorikosoikeuden ylioikeus oli alentanut tähän määrään, vapautetaan ehdonalaiseen vapauteen. Vielä lokakuussa 1919, siis puolitoista vuotta sen jälkeen, kun kapina oli voitollisesti kukistettu, oli vankiloissa 4,368 valtiorikosvankia, jotka olivat saaneet tuomionsa seuraavista syistä. Johtava asema kapinaliikkeessä 1401. Muuraskaaman luontoinen osallisuus kapinaliikkeeseen 422. Yllyttäjiä 875. Murha ja osallisuusmuodot 495, murhapoltto 18, tappo 8, ryöstö 349, kiristäminen 23, varkaus 17. Varastetun ja ryöstetyn tavaran kätkeminen 70. Laiton vangitseminen 9. Laiton kotietsintä 3. Jälkeen ensimmäinen tammikuuta 1915 tuomitusta rikoksesta rangaistusta kärsineitä 429. Erikoisista muista syistä tuomittuja 249. Yhteensä 4368. Itsestään on selvää, että murhista, ryöstöistä, kiristyksestä, varastetun tavaran kätkemisestä, laittomista kotietsinnöistä ja yllytyksestä annetut tuomiot annettiin mitä epäilyttävimpien todistusten perusteella ja monet tuomitut eivät tietäneet mitään rikoksista, joista heidät tuomittiin. Sittemmin vapautettiin vankeja vähän kerrallaan, mutta vielä kymmenenkään vuoden kuluttua eivät kaikki vuoden 1918 kapinalliset ole vapautuneet porvariston koston alaisuudesta, sosiaalidemokraattisen hallituksenkin sivuuttaessa armahduskysymyksen vain kansalaisluottamuksen palauttamisella sen menettäneille. Raskaat olivat ne kärsimysten ajat, jotka vangit joutuivat virumaan vankileireillä, pakkotyölaitoksissa ja kuritushuoneissa mutta linnatuomiotkaan eivät heitä lannistaneet. Kun jälleen vasemmistolainen liike alkoi Suomessa nostaa päätään, näemme monet vuoden 1918 koetelluista sankareista jälleen vallankumouksellisen työväenliikkeen riennoissa. Ovatpa useat vapauduttuaan uudelleen joutuneet valtionpetturin kirjoihin ja kuritushuoneeseen. Mutta aatetta, jonka puolesta he taistelevat, ei voida kahlita. Se elää. Se päättäväisyys, jota vuoden 1918 paljon kärsineet urhot ovat osoittaneet, rohkaiskoon koko työväenluokkaa toimimaan edessämme häämöttävän työväenluokan vapauden saavuttamiseksi. Luku, kuolemaan tuomitun kertomus. Kuolemaan tuomituita säilytettiin useammassakin paikassa, mutta kaameimmat kaikista lienevät olleet Suomenlinnan päävahti ja saman linnoituksen alueisiin kuuluva ulkosaari Isomiöllä. Viime mainitussa säilytettiin suuret joukot vankeja rantalaiturin lähistöllä sijaitsevissa kasarmirakennuksissa, mutta kuolemaan tuomitut sullottiin saaren sisäosissa sijaitsevaan puoleksi maanalaiseen patterivarustukseen. Varustuksessa oli kaksi huonetta, molemmat ehkä noin 15 kertaa kaksi pinta-alaltaan pimeitä luolia, joihin niukka valovaivoin tunkeutui ampumaaukkoja muistuttavista ikkunoista, joita vielä varjosti monikertainen, tiheä rautakanki ja piikkilankaristikko. Luolissa oli puulattiat, mutta paksun likakerroksen peitossa. Toisella seinällä oli huoneen makulava, mutta hetikään kaikki asukkaat eivät siihen mahtuneet, vaan saivat virua likaisella lattialla. Mitään makuvaatteita ei tietenkään ollut eikä saanutkaan olla. Tapahtui kerrankin, että vangit eräällä kävelytunnilla taittoivat lehväksiä saadakseen edes jotain pehmikettä päänsä alle. He ehtivät jo viedä ne murjuun, kuten punavangit kaikkialla huoneitaan tapasivat nimittää, kun paikalle saapui vartijapäällikkö, herra Hyvärinen, kahmasi kiroillen pois lehväkset huutain lopuksi, luuletteko te perkeleet tulleenne tänne höyhenpatjoille nukkumaan? Pian saatte mullassa maata niin mukavasti kuin haluatte. Tämä samainen herra Hyvärinen, joka muuten on myöhemmin kuollut, oli yksi niitä tyyppejä, joissa yhtyy täydellinen rakuus yhtä täydelliseen tyhmyyteen. Hän lienee ollut jostain Savon puolesta kotoisin, joku tiesi hänen olleen jonkinlaisena lauttamiehenä Savon vesillä, toinen kertoi hänen joskus olleen leipurinakin. Matala, tanakka mies, hieman väärät sääret, kumara selkä, naama kuin foksterrierilla. Tästä miehestä kerrottiin, että hän aikaisemmin, ollessaan vartijana toisessa osassa saarta, jossa säilytettiin muun muassa vangittuja venäläisiä, oli urheillut noiden nälkäisten haamujen erikoisella räkkäyksellä. Niinpä kerrottiin hänellä olleen tapana asettua väijyksiin erään nurkantaa, jonka ohi venäläiset hoippuivat kurjaa ruokaannostaan hakemaan, ja sitten iskeneen paksulla kartulla kutakin tulijaa vasten kasvoja, nenävarret ja hampaat sisään. Iltasin oli hän sitten ylemmilleen kehunut, kuinka monta karttua oli sinä päivänä kappaleiksi hakannut ryssän naamaan. Ja ylemmät naureskelivat miehelle, jonka tiesivät miltei raivohulluksi, mutta jonka raivo tällä kertaa oli heille mieluista. Tällä tavoin oli tämä mies ansioitunut niin paljon, että hänelle uskottiin vartijapäällikön toimi kuolemaantuomittujen osastolla. Ja että hän myöskin täällä koetti tehdä voitavansa ansioituakseen yhä lisää, on itsestään selvää. Ruokana kuolemaantuomituilla oli jonkinlainen palkoliemi. Se lienee ollut valmistettu tanskalaisista juurista ja ikivanhoista, mätänevistä vihanneksista. Väritään oli tuo liemi yhtä laihaa kuin likavesi, suolaista kuin myrkky ja haisi vietävästi. Kun monellekaan ei annettu minkäänlaista astiaa, johon olisivat voineet lientä ottaa, vääntelivät vangit löytämistään rautapelin palasista jonkinlaisia kouruja, joista sitten särpivät tuota löyhkäävää likavettä. Jonkun ajan kuluttua siirrettiin kuolemaan tuomitut lähemmä toisia vankeja eräiseen puurakennukseen. Edelleen heidät kuitenkin pidettiin tarkoin muista eroitettuina, ruoka ja kohtelu pysyi samana kuin ennenkin. Kuvaavana esimerkkinä siitä, millä tavoin heitä koetettiin kiduttaa, kerrottakoon seuraava tapaus. Eräänä päivänä saapui rakennuksen edustalle, jossa tuomitut olivat lientä hörppimässä, joukko asestettuja sotilaita, jokaisella lapio-olallaan kiväärin vieressä. Kymmenen miestä mukaan lapiot käteen ärjäsi joukon komentajavangeille. Hieman epäröiden astui esille kymmenen vankia, ottivat sotilaiden ojentamat lapiot ja niin lähdettiin rakennuksen takana olevaan metsikköön. Siellä oli nurmeen merkittynä jotain pari metriä leveä ja ehkä viisi metriä pitkä haudan piirustus ja miehet komennettiin kaivamaan hautaa. On itsestään selvää, että jokaisella oli mielessä ajatus oman haudan kaivamisesta, työtä tehtiin synkän äänettömyyden vallitessa kun oli saatu kaivetuksi pari jalkaa syvä hauta, komennettiin jättämään lapiot hautaan ja miehet vietiin takaisin vankilaansa. Heti jälkeen otettiin toiset kymmenen miestä työtä jatkamaan. Lopuksi selvisi, että kysymyksessä oli kaatokuopan kaivaminen roskien hautausta varten, mutta työ piti suorittaa niin, että se saatiin kuolemaan tuomituille vangeille mahdollisimman kamalaksi. Kun oli pari viikkoa tuossa kasarmissa majailtu, siirrettiin ne vangeista, jotka vielä olivat nälkäkuolemalta säästyneet, Suomenlinnan päävahtiin. Se on kaamea, matala rakennus, jonka seinien sisäpuolella on monta kauhua asunut. Sen komeroihin sullottiin vangit. Useissa huoneissa ei ollut minkäänlaisia makuusioja, vaan saivat miehet maata likaisella asfalttipermannolla. Äärimmilleen laihtuneiden ruumiiden luut hankautuivat ulos nahoista, syöpäläisiä oli hirvittävästi. Silloin tällöin kävi korkeita herroja tarkastuskäynneillä. Eräskin heistä piti kovaa metakkaa siitä, ettei vieläkään oltu annettu lupaa ryhtyä ampumaan vankeja, vaikka päävahdissa oli hänenkin mielestään ahdasta kuin sikoläätissä. Että tuollainen lupa oli odotettavissa, siitä tiesivät kertoa eräät epämääräiset olennot, jotka kaiken lisäksi kulkivat vankeja kiusaamassa. Nämä olennot olivat niin sanottuja kooportöörejä, saarnamiehiä, jotka niin täällä kuin edellisissäkin paikoissa kävivät miltei joka päivä toistamassa vangeille yhtä ja samaa ennustusta, te jotka pian astutte elävän Jumalan kasvojen eteen ja niin edelleen samalla veisaten virsiä viimeisestä tuomiosta, tulisesta järvestä, mädoista ja lohikäärmeistä. Jos tilanne oli ennestään kammottava, osasivat nämä sielujen hoitajat tehdä sen vielä kahta kammottavammaksi. Kolportöörien ennustukset toteutuivat viimein. Eräänä varhaisena aamuna, ehkä tuossa 5-6 tienoissa, saapui päävahdin edustalle joukko upseereja, sotilaskiväärit olkapäillään. Päävahdista otettiin pari vankia, potkien ja tyrkkien ajettiin heidät upseeririvien väliin ja niin lähti kulkue eräälle linnoituksen ulkokärjelle. Jäljelle jääneillä ei ollut epäilystäkään siitä, mitä tuo matka merkitsi. Ja jos joku vielä oli epäilyt, haihtui epäilys pian. Ehkä noin vähän paremman kuin puolen tunnin kuluttua saapuivat vankkurit sieltäpäin, jonne kulkue oli mennyt vankkureilla. Peitteen alla hämöytti kaksi ihmisruumista ja verijuova osoitti tietä, mistä vankkurit kulkivat. Ammutut kuljetettiin päävahdin ohi satamaan, josta ruumiit laivalla vietiin Santahaminaan haudattavaksi. Ja sitten jatkui tätä näytelmää viikko viikon jälkeen, jotenkin joka ainoa päivä. Milloin vietiin kaksi, kolme, toisinaan kuusikin miestä kerrallaan, ja aina palasivat vankkurit päävahdin ikkunain alitse vertavaluvine kuormineen. Kertojan ollessa päävahdissa ehdittiin teloittaa 56 vankia. Tavallisesti eroitettiin tapettavat jo edellisenä iltana erikoiseen kuoleman koppiin, jossa nuo samaiset kolportöörit heitä muokkasivat. Läpi vankilan kaikuivat tuomio ja hautausvirret usein aamupuoleen yötä. Usein loppui messu lyhyen, kun kuolemaan menijät torjuivat tarmokkaasti pappien lähentelyt. Miltä tuntuu odottaa kuolemaansa ja nimenomaan teloituskuolemaa päivästä päivään, sitä ei tiedä kukaan muu kuin se, ken sen on kokenut. Yhden seikan tietäkööt vain maailman työläiset, kertoja on nähnyt 56 työläisen lähevän kolkatalle, on itse pusertanut noin 40 kuolemankoppiin lähtevän kättä hyvästiksi ja tietää vakuuttaa, he menivät kuolemaan niin kuin menevät miehet, joita ylläpitää tietoisuus sen asian suuruudesta, jonka edestä he kuolevat. Heidän joukossaan oli miehiä, jotka hädin tuskin osasivat nimensä kirjoittaa, oli toisia, jotka tarmokkaalla itsekasvatustyöllä olivat hankkineet erinomaisen sivistyksen, tunsivat historiaa enemmän kuin useimmat koulunpenkeillä istuneista, keskustelivat usein mitä vaikeimmista taloustieteellisistä ynnä muista aineista. Ja kaikki he osasivat kuolla. Viekää terveisiä tovereille, jos henkiin jäätte, kuolkaa kuin miehet, jos vuoronne tulee. Nämä olivat tavallisimmat viime tervehdykset, jotka kuuli lähtiäen suusta. Myöhemmin siirrettiin kuolemaan tuomitut toiseen vankilaan linnoituksen sisäosissa ja teloitusta jatkettiin sieltäkin. Kuinka monta miestä surmattiin Suomeninnan alueella valtiorikosylioikeuden tuomion nojalla, sitä ei kertoja varmuudella tiedä, vaan luulee niitä olleen siinä 60-70 tienoilla. Teloituspaikalla käyneet vangit kertoivat paikan olleen täynnä pääkallon palasia, hiuksia, lakkeja ynnä muita merkkejä suoritetusta teurastuksesta. Ampujina oli ensikerroilla upseereja, myöhemmin sotilaita. Kerrotaan tapahtuneen toisinaan, että ampujiksi komennetut sotilaat kieltäytyivät ja tilalle piti hankkia halukkaampia. Y. Luku. Vankien vienti pakkotyöhön Saksaan kun kävi ilmeiseksi, että vangitut punakaartilaiset kaikki tullaan tuomitsemaan vuosiksi kuritushuoneeseen, alkoi porvaristoa vihdoinkin huolettaa vankien ylläpito. Vankien tappaminen nälkään ja kurjuuteen alkoi kohdata sellaista vastustusta, että parannusten toimeenpano katsottiin välttämättömäksi, sillä vapaaksi ei vankeja haluttu laskea. Mutta vankien aseman parantaminen vaati rahoja, ja niitä ei hallituksella ollut vapaussota oli köyhdyttänyt valtiorahaston ja Saksalle maksetut lunnaat olivat suuret. Mutta sittenpä keksittiin keino. Päätettiin lähettää vangit Saksaan pakkotöihin. Saksa tarvitsi työvoimaa. Sen parhaat miehet olivat rintamilla. Työntekijöitä tarvittiin selkäpuolella. Siksipä punakaartilaisista aiottiin tehdä Saksan renkejä. Suomen ja Saksan valtaherrat kävivät neuvotteluja. Suomi tarvitsi kipeästi lannoitusaineita. Sitä olisi saanut Saksasta, jos olisi ollut rahaa tai jotain muuta vaihtotavaraa. Rahaa ja tavaraa puuttui Suomelta, mutta vankeja oli. Mitäpä muuta, punakaartilaisvangit päätettiin vaihtaa lannoitusaineisiin. Sovittiin heidän lähettämisestään Saksaan pakkotöihin. Kesällä 1918 hyväksyttiin tynkäeduskunnassa oikein lakikin, jossa hallitukselle myönnetään oikeus lähettää valtiorikosvankeja maan rajojen ulkopuolelle kärsimään pakkotyörannaistustaan. Sittemmin hallitus havaitsi, että se ei voi pakottaa ketään vankia lähtemään maan rajojen ulkopuolelle. Toivottiin kuitenkin saatavan vapaaehtoisia ja kaikissa vankileireissä aloitettiin värväys. Vangeille luvattiin kymmenen hyvää kahdeksan kaunista kuukausia kestäneen kurjuuden arveltiin tehneen vangit vastustuskyvyttömiksi houkutteluille. Ja pieninkin odotettavissa oleva muutos synnytti heissä toiveen olosuhteiden parantumisesta. Ehdotus Saksaan siirtymisestä ei vangeissa kuitenkaan synnyttänyt minkäänlaisia toiveita. He olivat kylliksi tunteneet saksalaista kuria ja komentoa. Halukkaita kehoitettiin kirjoittamaan nimensä seuraavan sisältöiseen kaavakkeeseen. Heinäkuun 16. päivänä 1918 valtiorikosoikeuden tuomitseman vapausrangaistuksen täytäntöönpanosta annetun lain nojalla tullaan valtiorikosvankeja siirtämään Saksan valtakunnan alueelle Euroopassa, siellä jatkamaan rangaistuksensa suorittamista pakkotyönä. Vangit sijoitetaan töihin, jotka eivät ole terveydelle vaarallisia ja joita suoritetaan sodankäyntialueen ulkopuolella. Vangeille annetaan tyydyttävät asunnot, riittävä ravinto, tarpeellinen vaatetus ja sairaanhoito vankien työpalkan takaa Suomen valtio vähintään kolmeksi Suomen markaksi kultakin työpäivältä. Ne vangit, jotka vapaaehtoisesti haluavat siirtyä pakkotyötään suorittamaan Saksaan, kirjoittavat nimensä, syntymävuotensa ja kotipaikkansa tähän kaavakkeeseen. Sen jälkeen seuraavat sarekkeet varustettuina otsakkeella, vangin numero, täydellinen nimi, syntynyt, kotipaikka ja muistutuksia. Mutta vapaaehtoisia ei ilmaantunut kuin Sangen vähäinen määrä. Innokkaasta värväyksestä huolimatta ilmoittautui Viipurin vankileirillä 200 vapaaehtoista, Tampereen vankileirillä 150 ja samassa suhteessa muillakin vankileireillä. Kaikkiaan lienee ilmoittautunut noin 2000 miestä. Koko homma, jota oli käsitelty eduskunnassa, hallituksessa ja monissa piireissä, meni siis myttyyn. Punakaartilaisia ei niin saatukkaan vaihdetuksi lannoitusaineisiin. Kun sitten Saksan keisarivalta kukistui ja Saksassakin alkoi vallankumouksellinen tilanne, havaittiin, että vankien lähettäminen sinne olisi ollut suoranaiseksi vaaraksi porvaristolle. Niin särkyivät Suomen porvarien unelmat päästä näin helpolla siitä hirvittävästä vankimäärästä, joka päivä päivältä kävi yhä suuremmaksi rasitukseksi. Siksipä ei auttanutkaan muu kuin järjestellä armahduksia ja niiden kautta vapauttaa osa vangeista, joita vankileirien kurjuuskaan ei ollut saanut masennettua. Vankilan raottaminen oli porvaristolle vaikeata, mutta sillä ei ollut muuta keinoa valittavanaan. Siihen johti pakko eikä suinkaan humaanisuus. Luku Työväen järjestötoiminnan vainoaminen Luokkasodan jälkeen valloille päässyt valkoinen terrori ei suinkaan rajoittunut vain niiden henkilöiden rankaisemiseen, jotka tavalla tai toisella voitiin katsoa osallisiksi kapinaan, vaan hillitön vaino suunnattiin kaikkea työväenjärjestötoimintaa vastaan. Porvaristolla olikin tarkoituksena tehdä kokonaan loppu työväenjärjestöjen toiminnasta ja kerskuille vakuuttelivat suojeluskunnat ja porvarilehdet, että järjestynyt työväenliike on ainakin 25 vuodeksi tuhottu. Uskalsivatpa rohkeimmat työväenliikkeen viholliset uskoa vakuutteluja, että ehkä sata vuotta saadaan olla rauhassa Bolshevismiltä valkoisessa Suomessa. Niin perinpohjaiseen hävitystyöhön käytiin käsiksi. Johtavat työväenliikkeen miehet ja naiset olivat joko raudoissa tai laudoissa, järjestöt oli lyöty pirstaksi, työväenyhdistykset ja työväenjärjestöjen omaisuudet takavarikoitu ja asetettu myymis- ja hukkaamiskielon alaisiksi. Suojeluskunnat olivat kaikkialla isäntinä, käyttäen työväenjärjestöjen omaisuuksia niin kuin omiaan. Kokoontumis- ja painovapaus oli poljettu jalkoihin, monien raskaiden taisteluiden kautta saavutetut oikeudet oli riistetty. Kaikki näytti menetetyltä. Mutta vainot eivät kykene tappamaan työväenliikettä. Sen jäseniä voidaan murhata, heittää vankilaan, sen omaisuudet saatetaan tuhota, mutta työväen aatetta ei voida tehdä olemattomaksi. Se elää ja kokoaa vastuksista ja vainoista huolimatta ympärilleen joukkoja taisteluun kapitalistista järjestelmää vastaan. Niin kävi onnettomasti päättyneen luokkasodankin jälkeen. Haavoitettu työnjätti nousi uudelleen vaikka vielä verihaavoista tihkui. Järjestöjen heräämisen merkkejä alettiin nähdä kaikkialla. Takavarikoituja omaisuuksia alettiin vaatia takaisin niiden oikeille omistajille. Ei ole ihme, että valkoisen vallan edustajat katsoivat suutuksissaan kaikkialla nähtäviä työväenliikkeen elpymisen merkkejä. On varsin ymmärrettävää, että kymmenissä työväenyhdistyksissä syttyi hämäräperäisiä tulipaloja ja että paikalliset suojeluskunnat yrittivät kaikin keinoin estää yhdistysten toimintaa. Mainitsemme vain muutamia tyypillisiä esimerkkejä, millä tavalla suojeluskunnat suhtaantuivat yhä äänekkäimmiksi käyneisiin vaatimuksiin toimintavapauksien antamisesta työväen järjestötoiminnalle. Lainaamme Forssan suojeluskunnan esikunnan lausunnosta kohdan, jossa perustellaan sitä, että Forssan työväen yhdistyksen taloa ei olisi luovutettava takaisin työväestölle mitä taas tulee nykyään vallitseviin olosuhteisiin paikkakunnalla, jotka on otettava huomioon kysymyksen alaista anomusta ratkaistaessa, niin on huomattava, että paikkakunnallamme, joka on yksi maamme suurimmista punikkipesistä, vieläpä nytkin harjoitetaan työväen keskuudessa ankaraa kiihotusta olevia oloja ja hallitusta vastaan, jopa julkisesti uhataan uudella kapinalla. Jos nyt Forssan työväenyhdistys saisi talonsa käytettäväkseen, niin saisi tämä myyrän toiminta harvinaisen hyvän pesäpaikan, jossa sen toimintaa olisi aivan mahdoton pitää silmällä, ja niin ollen voisi tässä toimenpiteessä olla arvaamatonta vahinkoa paikkakunnallemme ja koko maallemme. Edellä olevien näkökohtien perusteella saamme täten ehdottaa kysymyksen alaisen anomuksen hylkäämistä. Tammelan suojeluskunnan esikunta, Sinetti, Hannes Kukkonen, T. Urho Toivonen. Täten olivat suojeluskunnat kohonneet mahdiksi, jonka yksinomaisena tarkoituksena on työväenluokan kurittaminen. Kun porvaristo kuitenkin oli pakotettu luovuttamaan työväestölle taloja ja omaisuuksia, tapahtui se pelon ja vavistuksen vallassa. Yhdistyksille annettiin kaikenlaisia ehtoja ja määräyksiä. Niinpä Vaasan läänin maaherra, julistaessaan eräiden työväen yhdistysten kiinteän ja irtaimen omaisuuden myymis- ja hukkaamiskiellosta vapaaksi, selitti sen tapahtuvan ehdolla kuitenkin, että myönnettävä vapaus on heti peruutettava, jos yhdistyksen huoneosto luovutetaan kokouksia varten, joista ei ole tehty määrättyä ilmoitusta, tai jossa harjoitetaan rikollista kiihotusta. Mikä voi aikaansaada yleisen turvallisuuden häiriintymistä tai kehotetaan rikoslain 16 luvun edellyttämiin rikoksiin? Edelleen annettiin määräyksiä, että ehdonalaisesti vapautettujen punakaartilaisten ei ole sallittava ottaa osaa kokouksiin työväenyhdistysten taloilla. Porvariston asettamista aitauksista ja karsinoista huolimatta alkoi työväenliike kaikkialla nopeasti nousta. Työväenyhdistysten rinnalla alkoi myös ammatillinen liike järjestää joukkojaan. Kaikkialla nähtiin pian selviä todistuksia siitä, että porvarien ennustukset työväenliikkeen nujertamisesta vähintään 25 vuodeksi eteenpäin eivät toteudukaan. Porvaristo tuli huomaamaan, että väkivallalla ei voida työläisten taisteluhenkeä lannistaa. Siksi se oli katsonut viisaammaksi hiukan perääntyä väkivaltaisesta hyökkäyksestään ja toivoi voivansa johtaa työväenliikkeen uuteen vähemmän pelottavaan suuntaan ja nousevan työväenliikkeen johtoon asettuneista tunnetuista oikeistososiaalidemokraateista saikin se hyvän palvelijan. Kuten arvatakin sopii, olivat oikeistososialistit olleet syrjässä silloin, kun miestä tarvittiin, silloin, kun porvaristo oli antanut taisteluhaasteen ja siksi olivat he säilyneet valkoisen terrorin kynsistä. Kiitettävästi ovat he osanneet porvaristoa palvella, jopa niin kiitettävästi, että heille viimein vuonna 1927 uskottiin koko valkoisen Suomen hallituskomento. V. Tanner otti verisen Svinhuvudin paikan. Svinhuvud, luokkasodan aikuisen valkoisen hallituksen päämies. Kapitalistinen riisto ja sorto jatkuu entisellään. Porvaristolla on toistaiseksi ylivalta, eikä se sallisi sosiaalidemokraattien olevan hallituksessa päivääkään, elleivät he olisi omistavan luokan uskollisia käskyläisiä. Porvaristo tunsi luokkasodan jälkeen tarvitsevansa oikeistososialistien apua. Siksi alettiin entinen vallankumoukselliselle työväenliikkeelle kuuluneita omaisuuksia luovuttaa heille. Helsingissä alkoi työmiehen tilalle ilmestyä Suomen sosiaalidemokraatti, joka melkein heti ensimmäisessä numerossa aloitti vallankumouksellisen työväenliikkeen parjaamisen. Kaikkialla yrittivät oikeistolaiset valkoisen hallituksen turvin päästä nousevan työväenliikkeen johtoon. Mutta työväestö ei niin vain alistunut kulkemaan luokkapetturuuden tietä. Vallankumouksellisia oppeja pyhinä pitäneet joukot eivät voineet sietää kaikkien työväen kultaisten periaatteiden polkemista jalkoihin. Selväksi kävi pian, että uudelleen nousseessa työväenliikkeessä oli ennen pitkää tapahtuva hajannus oikeiston ja vasemmiston välillä. Niin kävikin. Toiselle puolelle jäivät yhä enemmän porvarillistuneet oikeistososialistit ja toiselle puolelle vallankumouksellista aatetta ja puhtaasti marksilaisia periaatteita kunnioittavat vasemmistolaiset. Jakaantuminen oikeistoon ja vasemmistoon, joiden olemassaolo jo ennen luokkasotaakin oli havaittavissa, oli käynyt kiertämättömäksi. Luokkasota oli antanut uusia opetuksia ja tehtyjä erehdyksiä ei haluttu uudistettaviksi. Hajannuksesta oli seurauksena, että oikeistolainen ryhmä pääsi porvariston suosioon, mutta vasemmistoa vastaan suunnattiin hillitön vaino. Se sai päälleen sekä porvariston että oikeistososialistien vihan vasemmistolaisen liikkeen vainot ovat olleet siksi monivaiheiset, että monta lukua voitaisiin yksistään niistä kirjoittaa. Kaikesta huolimatta on vasemmistolainen työväenliike kyennyt keräämään varsinaisia työtä tekeviä joukkoja puolelleen. Oikeistolainen sosiaalidemokraattinen puolue on sen sijaan vajonnut yhä syvemmälle porvarillisuuteen, jopa niin pitkälle, että puolueen pomo, Väinö Tanner, tunnusti sosiaalidemokraattien hallituksen liberaaliseksi porvarihallitukseksi. Sosiaalidemokraattien voima rajoittuu vaaleissa saatuun äänimäärään, mutta vasemmistolaisten takana on työväen järjestöllinen voima. Vasemmistolaisella liikkeellä, minkä nimisenä se milloinkin ilmenneekään, on työläisjoukkojen kannatus. Se on toiminnallaan ja periaatteellaan saanut työväestön luottamuksen. Neuvostovenäjällä heti luokkasodan jälkeen perustettu Suomen kommunistinen puolue on ulottanut vaikutuksensa Suomeen, antaen työväenliikkeelle tarpeellista ohjausta ja liittäen sen osalliseksi kommunistisen internationalen maailmanlaajuiseen taisteluun kapitalistista järjestelmää vastaan. Kärsityistä tappioista ja tehdyistä virheistä on Suomen työväenluokka saanut sen kalliin opetuksen, että vain kommunistinen liike kykenee johtamaan työväenluokan voittoon. Luku, kuinka punakaartilaisia vangittiin ja tuomittiin. Antaantuminen Vesalassa. Lahden rintama murtui huhtikuun 30. päivän iltana 1918. Punaisilla oli kuitenkin taisteluissa ollut sotilaallista menestystä ja saksalaiset olivat saaneet runsaasti liiviinsä napinreikiä. Kaatuneita oli runsaasti molemmin puolin. Herralan pysäkin luona oli punaisia osastoja rynnännyt poikki saksalaisten rintaman edeten kotkaa kohden. Mutta äkkiä ilmeni odottamattomia aukkoja punaisten ketjuun. Oli kuin joitakin osastoja olisi poistunut vartiopaikaltaan ketjusta. Saksalaiset pääsivätkin etenemään esteettä. Jouduttiin epäidulliseen asemaan ja kokoonnuttiin Vesalan kylän lähellä Lahtea. Provokaattorit tiesivät kertoa että nyt päästään sillä kun luovutaan aseista. Tämän takia lähetettiin edustajia saksalaisten päämajaan. Edustajat eivät tulleet takaisin, vaan jäivät sille tielle. Puolen yön aikaan oli koko kylä saksalaisten piirittämä ja sitä seurasi antaantuminen ilman ehtoja. Tämän jälkeen alkoi puhdistus. Kaikki aseet ja arvoesineet vietiin. Sitten sullottiin meitä kaikkiin mahdollisiin paikkoihin, kuten latoihin ynnä muihin ulkohuoneisiin, sekä maantielle Lahden ja Vesalan välille niin paljon kuin mahtui tälle 3-4 kilometrin taipaleelle. Samalla ilmestyi saksalaisten sotilaskulkue, joka kiiruhti kosken suunnalle, jossa punaiset vielä luottamuksella hakkasivat vastaan. Siinä meni asemiestä jos minkälaista, kenttätykistöä, pomminheittokoneita, kuularuiskuja ja sotilaslentokoneet liitelivät ilmassa. Kulkuetta kesti 4-5 tuntia. Siinä nyt näimme selvästi minkälaiset voimat meitä oli vastassa ollut. Oli vapunpäivän aamu. Mahtavat kulkueet kulkivat kumpaankin suuntaan. Mutta juhlatunnelma kulkuessa, joka taivalsi lahtea kohden, oli synkkä. Moni ajatteli tovereiden kohtaloa koskella, jossa vielä käytiin urheata taistelua lahtareita vastaan, ja nyt pääsivät tuollaiset saksalaiset joukot ryntäämään punaisten niskaan. Hiljalleen painutaan lahtea kohti aamun sarastaessa. Rivissä ollessani kuulin tietoja. Saksalaiset sotilaat olivat aitana kahden puolen tietä. Raskain mielin joukko painui kohti tuntematonta kohtaloa. Siinä astuessani tolkkasin saksalaisille sotilaille jotain huonolla kielen taidollani, mutta kukaan ei ymmärtänyt. Vihdoin tulin ahtaan portin eteen siinä saksalaiset möllöttivät kova-äänisesti ja syynäsivät kaikki taskut. Tunsin voimakkaiden käsien tarttuvan jo päällystä kiinikin. En halunnut sitä antaa, mutta silloin lensi nyrkki vasten kasvojani. Kaaduin maahan ja silmänräpäyksessä lähtivät saappaatkin jalastani. Muutamassa sekunnissa olin alusvaatteillani ja välähti jo mieleeni, että ehkä seuraavalla hetkellä olen jo taivaassa. Sain kuitenkin armon ja askeleeni suunnattiin Vesijärven rannalle suurelle pellolle sotilasketjun sisään. Pellolla oli jo useita tuhansia vankeja ennen meitä. Kaikkia vankeja ei riisuttu niin tarkkaan kuin minut, joten sain toisilta vähän vaatteita ylleni. Joukostamme ei puuttunut provokaattoreita. Ne alkoivat selitellä, että kun annetaan päälliköt ilmi, niin sillä tästä päästään. Joukottain haettiinkin miehiä seurasi taaja ammunta läheisessä metsässä. Tämä synnytti kaameita ajatuksia niissäkin, jotka olivat luottaneet porvarien inhimillisyyteen. Iltaan mennessä olivat vangit vetäytyneet pellolle vyyhtiin kuin jättiläiskäärme. Siinä oltiin nyt kuularuiskujen edessä, laaja pelto ahdinkoon asti täynnä mahtavaa ryysyköhälistöarmeijaa, joka äsken vielä oli lahtareille niin uhkaavan peloittava. Vahvat sotilasketjut ympäröivät nyt ja kuularuiskuja oli asetettu kaupungin puoleiseen laitaan. Näin otettiin vastaan vapunpäivän ilta. Kosken suunnalla vielä tykit jyskyivät. Se oli merkki, että punaiset pitivät itsepintaisesti puoliaan suuria voimia vastaan. Illan hämärä alkoi verhota, mutta kaikenlaista melua ja rähinää kuului, ympäristöllä ammuttiin. Puolen yön aikaan kuului vankien keskuudessa kuiske, että sivistyksen kotkat ovat joukostamme vieneet useita kymmeniä. Odotettiin henkeä pidätellen mitä seuraa. Kuului voimakasta meteliä jostain etäämpää ja jonkun ajan kuluttua kiväärit paukkuivat. Valkeni taas päivä. Kaikenlaiset herrasrentut kulkivat tähystelemässä pellolle meitä ja voitosta huumaantuneet porvarisnaiset juoksentelivat saksalaisten jälessä iloiten ja sotilaiden kaulassa rimpuillen. Päivä meni iltaan monenlaisissa arveluissa. Alettiin jo arvella annetaanko ruokaa lainkaan. Iltaan mennessä oli tykkien jyminä koskella myös tauonnut ja hämärän tullen veivät lahtarit taas veriuhrinsa. Joukossamme pääsi vallalle yleinen raukeus ja alettiin pellolle ryhmittyä nukkuma-asentoihin tähtien tuikkiessa avaruuksissa. Ei siinä paljon nukuttu, mutta pitkällään olokin tuntui virkistävän. Viikonpäivät vierivät näin ilman sanottavia muutoksia. Sellaiset mukavuudet kuin ruoka olivat tuntemattomia tässä yhteiskunnassa. Koskelta käsin alkoi saapua kaikkia niitä yhdistyneitä sivistystä edustavia voimia, jotka olivat siellä toimittaneet suuren tehtävänsä loppuun. Valmistettuaan koskella veriuhrinsa, saapuivat ne nyt edelleen täyttämään suurta kutsumustaan. Lahdessa heti panivat toimeen noin 150 naisen rääkkäyksen ja telottamisen. Silminnäkijän kertomuksen mukaan oli naiset riisuttu alasti ja sitten pistimillä lävistetty rinnat ynnä muut. Lahtarille oli suloista nautintoa, kun se sai nyt raadella ja häväistä. Lahden kentältä Henalaan ja Lappeenrantaan. Noin viikon kestäneen ulkoilmakyvyn jälkeen kuljetettiin meidät pellolta Hennalan kasarmille. Tien varsille kerääntyneet porvarit ilkkuivat kulkueellemme. Hennalan kasarmeilla oli hirveää siivoa. Taistelun aikana olivat tykkien kuulat repineet tiiliseiniä ja lattioita, kattoja ynnä muita. Kaatuneiden ruumiita oli huoneissa ja käytävillä. Sinne meitä nyt ahdettiin kuin silakoita suolaan. Nyt vasta elämä tukalaksi alkoi käydä. Usein piti tulla ulos ja silloin Suomen sivistyksen edustaja jakoi ruoskaniskuja puoleen ja toiseen, tiukaten missä päälliköt ovat. Maaseudulta alkoi saapua myös talonjusseja hakemaan paikkakuntalaisiaan muka kotia. Mutta matkalla vangit aina salaperäisesti katosivat. Hennalassa saatiin ensi kertaa olla ruokajonossa. Mutta kaikki eivät enää jaksaneet vuoroaan odottaa, vaan pyörtyen kaatuivat maahan. Heitä lyötiin ja potkittiin. Ruuaksi saatiin väkevä annos kiehutettua Turskan suolavettä. Joka valitti ruuan huonoutta, sai ruoskaa. Henkensä alttiiksi antoi sekin, joka kasarmin ympärillä olleita petäjän vesoja jyrsi tai kanervia katkoi. Näinä aikoina sorakuopat ottivat monta miestä ja naista poveensa. Yötä ja päivää hautoja täytettiin. Eräänä aamuna jouduin taas jonoon. Villen pojat tulivat taas äkseeraamaan. Matka suunnattiin Lahden asemalle ja siellä sullottiin tavaravaunut täyteen meitä ihmishaamuja. Asemalla irvikuonot huutelivat, hei punikit, onko sarvenne sahatut? Jo alkoi höyryhepo korskua ja pyörät pyöriä ja itäänpäin oltiin menossa. Kun vaunuista astuimme ulos, niin olimme Lappeenrannassa. Oli toukokuun 14. päivän ilta. Meluavaa hienostoa oli täälläkin meitä vastaanottamassa astuimme kasarmialuetta kohti Saiman rannalla olevalle Linnanmäelle. Täällä olivat teurastajat jo joutuneet työnpuutteeseen. Kun alussa olivat töitään kiireessä tehneet hutiloimalla, oli vielä ammuttuinakin päässyt ruumiskasoista joitakin karkaamaan. Eräskin tällainen telotettu saatiin kiinni noin viisi kuukautta myöhemmin ja tuotiin leirille takaisin. Miehelle annettiin nyt neljän vuoden tuomio sen lisäksi, että oli jo kerran saanut kuoleman tuomion. Lultuamme linnan alueelle ja jouduttuamme suomalaisten lahtarien huostaan alkoi samana iltana teurastus. Joukko vankeja oli kokoontunut kasarmin käytävälle oven luo pyytäen ulkona seisovalta vahdilta lupaa hakea vettä. Kylmästi vastasi vahti, ovea ei avata ja jos ette mene pois käytävältä, niin paukahtaa. Samalla pyssy paukahti myös useita kertoja ja kuolleita ja haavoittuneita jäi käytäville. Ruumiit jäivät siihen useiksi päiviksi. Jos kasarmissa sattui päänsä viemään ikkunaa kohtaan, niin silloin pyssy taas paukahti. Näin tuli tapetuksi ja haavoitetuksi monta. Haavoittuneet eivät saaneet mitään hoitoa, joten pienikin haava saattoi tuottaa kuoleman. Kun kolme vuorokautta oli oltu Lappeenrannassa, niin vihdoin päästiin jonottamaan ruokaa. Ja mikä ihme, annos oli aivan samanlaista turskan suolavettä kuin henalassakin. Ei ole ihme, että nälkään kuoleiden luku alkoi näinä aikoina kasvaa ja telotusta tehostettiin päivä päivältä. Mutta uusia tuotiin sitä mukaan kuin tilaa tuli. Myöhemmin kesällä saatiin vähän aikaa päivästä olla ulkona ja kesäisen auringon paisteessa tarkkailtiin sitä eläinkunnan runsautta, joka oli kertynyt ryysyihin. Syöpäläisiä oli kasarmialueen hiekkakin täynnä sairaalassa, tutkinnolla ja päävahdissa. Monien epäonnistuneiden yritysten jälkeen pääsin erään apulaissairaanhoitajan avustuksella sairaalaan. Sairaala ei ollut paljon sen parempi kuin kasarmikaan, ellei ota huomioon sitä, että siellä sai maata puulattialla, kun se sen sijaan kasarmilla oli kivinen. Sieltä eivät myöskään käyneet yöllä murhamiehet raahaamassa mäkeen. Mutta mikään ihme ei ollut, että kuoleen vierestä heräsi aivan kuin kasarmillakin. Olin sairaalassa lähes kuukauden, mutta sinä aikana en nähnyt lääkäriä vielä. Sairaanhoitajan tai hänen apulaisensa saattoi nähdä kerran päivässä. Heinäkuun alkupäivänä tuli määräys lähteä tutkinnolle. Minunkin vuoroni tuli astua arvoisien herrojen eteen. Pöydällä oli kauheat kuulusteluvälineet, kaksi mauseria, sapeli, kappale rautakettinkiä. Pöydän takana oli kaksi herraa kuin tiikeriä. Kysyttiin, mikä on nimi, kotipaikka ja mitä on toiminut, onko kauan ollut työväenjärjestöjen jäsenenä ja rintamilla ynnä muuta. Näihin kaikkiin vastattuani haki toinen herroista jonkun paperin, joka osoittautui olevan paikkakuntani suojeluskunnan esikunnan lausunto. Siitä luki hän tähän tapaan. Ollut kiihoittaja, lakkoihin yllyttäjä, maailmankulkija, elänyt työmiehelle sopimatonta elämää, on syyllinen murhiin ja ryöstöihin, kiristykseen ynnä muuhun. On mielestämme aluokan rikollinen, eikä hänen toivota saapuvan milloinkaan takaisin paikkakunnalle. Nyt kysyi herra mahtipontisesti tunnustanko kaiken edellä sanotun hyvällä, johon vastasin, etten voi. Silloin tuli Mauseri silmieni eteen. Kun toistamiseen kielsin, alkoi rautakettinkin hyväillä luitani. Kun mikään ei auttanut, uhkasivat lyhyellä tuomiolla. Sanoin, että otan sen vastaan sellaisenaan kuin se annetaan. Samalla heilahti sapeli ja luulin siinä silmänräpäyksessä pääni lentävän kuin juurikkaan varrestaan, vaan sapeli tulikin tylsä puoli edellä. Lensin lattialle ja sain vuoroon rautaketjusta ja sapelista viimein käskettiin sotilas sisään ja minut määrättiin kuljettamaan päävahtiin. Siellä oli jo paljon tovereita, jotka kaikki olivat A-luokan rikollisia. Ulkoakin päin näytti tämä rakennus kaamealta ja sisään astuessa teki hämärä salaperäisyys oudon vaikutuksen. Aukaistiin pienen pimeän murjun ovi. Koppi oli noin kolme metriä pitkä ja pari metriä leveä olin ensi kertaa eläessäni sellaisessa luolassa, jota en voinut oikein vertailla mihinkään. Eivät minne sotan rautakaivantojen tunnelit ole niin synkkiä. Sinne oikaisin nyt kirvelevät luuni lattialle. Aloin ajatuksissani kehittää sotasuunnitelmaa kaikkia niitä törkeitä syytöksiä vastaan, joita minua vastaan oli odottamatta esitetty, kun viereisen murjun ovea avattiin ja alkoi kuulua naisen hätääntyneitä huutoja. Kuulin, että siellä valkoinen mies teki intohimoisesti raakaa väkivaltaa onnettomalle toverittarelle. Kuulin naisen sanovan valkoritarille, te konnat, jos teissä on ihmisyyttä, niin tappakaa. Näitä käyntejä uusiintui sekä öisin että päivisin. Rakennuksen toisessa päässä oli murju, jossa piiskurit rääkkäämällä tappoivat useita vaatiessaan tunnustuksia. Sydäntäsärkevät valitukset tunkeutuivat läpi koko rakennuksen ja öiseen aikaan haettiin sorakuopalle aina joitakin tovereita. Kun kerran päivässä kävimme hakemassa ruokamme, niin käytin tilaisuutta hyväkseni nähdäkseni viereisen murjun naisasujanta, jonka tuskaisen ja vaikeroivan äänen olimme niin usein kuulleet. Onnistuin eräänä päivänä näkemään oven avatusta luukusta nuoret naisen kasvot, kauniit, joskin kalpeat. Tästä pienestä aukosta pistettiin hänellekin se kurja annos, joka vangeille myönnettiin. Eräänä heinäkuun yönä käytiin tämä toveritar viemässä pois tästä tuskan luolasta ja sen jälkeen ei hänestä ole mitään kuultu. Luomiolla ja konnun suolla. Elokuun puolivälissä alkoivat tuomiomasiinät toimia. Monikaan ei päässyt vapaaksi. Kuoleman tuomioita jäettiin kuin tuskassa ja käytäntöön panossa ei siekailtu. Elokuun 28. päivänä tuli minunkin vuoroni. Isonlaisen pöydän ympärillä oli herroja niin kuin korppia haaskalla. Eräs heistä luki tutkintojen tulokset, kysyen onko se pääpiirteissään oikea. Luettiin suojeluskunnan lausunto ja mikä ihme, sen sisältöön oli jäänyt nyt aukkoja. Ei enää mainittu murhista. Syyttäjän vaadittua rangaistusta valtio ja maanpetoksesta sain astua ulos. Parin minuutin kuluttua luettiin minulle juhlallisesti tuomio avunannosta valtio ja maanpetokseen, kymmenen vuodeksi kuritushuoneeseen ja menettämään kansalaisluottamuksensa 15 vuodeksi. Valittaa tuomiosta ei saanut, mutta armoa voi pyytää. Vastasin, etten halua armonrumpua lyödä. Nyt oli kuin suuri kivi olisi pudonnut harteilta. Tähän aikaan vankilakomento jo kaikin puolin alkoi parantua. Tuomion saatuani siirrettiin minut konnun suolle töihin. Matka kulki Lauritsalan kohdalla yli Saimaan kanavan ja siitä edelleen kanavan vartta 25-30 kilometriä tuomioja nimiselle parakkiryhmälle. Parakkeja oli vielä löykässä ja leppälässä ja minut vietiin löykän parakeille. Asuntoolot olivat täälläkin kurjat, joskin rehusoppaa saatiin nyt kolmasti päivässä. Työtä tehtiin urakassa ja ne olivat suuria kun aamulla aloitti työnsä kello seitsemän, niin illalla vasta kello yhdeksän pääsi lähtemään parakeille. Arvata sopii, että kuolevaisuus vankien keskuudessa oli edelleen suuri, mutta kohtelu oli joka tapauksessa muuttunut nyt hiukan lauhkeammaksi. Saksan Ville oli menettänyt kruununsa, ja Suomen porvaritkin olivat hiukan säikähtäneet. Me vangit emme milloinkaan unohtaneet sitä veristä vimmaa, jolla lahtarit viimeisten kuukausien aikana olivat riehuneet. Ei, korpi, Luku, mitä työläisnaiset saivat kokea. Asuin luokkasodan aikana eräällä asemalla lähellä Helsinkiä. Saksalaiset valottivat tämän aseman huhtikuun 12. päivänä 1918. Tuona päivänä loppui punaisten valta. Seuraavana päivänä valkoiset tulivat saksalaisten kanssa toimeenpanemaan kotitarkastuksia punaisten asunnoilla. Nuuskimista kesti viikoittain. Tarkastajat olivat julmia meille naisille. Kirosivat meille suomeksi ja ruotsiksi ja kehuivat, että nyt on heillä valta käsissään. Joka käynnillä uhkasivat tappaa ja punaisia miehiä tiedustellen vannoivat, jos et vaan perkeleen akka puhu totta, niin me tiedämme mitä me teemme. Jos ei miehiä ja aseita löydy talosta, niin Jumalauta me tapamme teidät akan akansaatanat, kyllä te olettekin tässä rähmästelleet, mutta nyt tuli sillekin loppu. He kyllä hyvin tiesivät, missä miehet ja aseet olivat. Paikkakunnan parhain miesväki oli tietysti rintamilla, missä heitä kipeimmin tarvittiin. Kun mieheni oli rintamapäällikkö, niin olisivat valkoiset halunneet saada hänet käsinsä elävänä tai kuolleena. Vaimoilta kiristettiin miesten olinpaikkoja kuolemantuomioiden uhalla ja kaikenlaisilla lupauksilla. Kerrankin katselimme jo kuolemaa vasten silmiä. Meitä oli yhdessä kaksi perhettä. Seisoimme kaikki ulkorapulla, viisi henkeä, ojennettu konekivääri meitä kohden rapun edessä. Konekivääriä näpläilevä saksalainen kysäsi kuitenkin suomalaiselta, ammutaanko vai eikö. Suomalainen mies sillä kertaa kielsi, mutta mennessään uhkasi, että kyllä vielä näytetäänkin. Lapset itkivät, mutta me jäykkinä seisoimme. Ei voida sanoin kuvailla valkohurttain julmuuksia, ei edes lähimainkaan sitä mitä mekin naiset ja meidän lapsemme saimme kärsiä yötä ja päivää itkua ja vavistusta. Alituiseen meitä suuria pahantekijöitä vahdittiin. Pelkäsimme, että milloin pommin heittävät talon alle. Kuitenkaan emme olleet kellekään mitään pahaa tehneet, olimme vain punakaartilaisten vaimoja. Siitä kosto johtui. Alkoi tulla huhtikuun loppupuoli ja silloin alkoi naisten vangitseminen. Meitäkin kahta naista tultiin oikein miehissä pyssyillä varustettuina hakemaan esikuntaan. Toinen vaimo pääsi pois sairauden takia ja varsinkin kun lapsille ei jäänyt ruokaa eikä rahaa. Minä jäin esikuntaan. Seuraavana päivänä vietiin tutkittavaksi. Valmiina oli pitkä syytöspaperi. Siihen oli vaikka minkälaista roskaa kerätty. Minkäänlaiset vastaväitteet eivät auttaneet. Kirottiin vain ja pyssyä hakaten käskettiin pitää suu kiinni. Käypä mies minun käsiksikin, repii minua ja kiroaa suomeksi ja ruotsiksi, heittäen minut lopuksi pitkän käytävän toiseen päähän. Siellä sain olla seuraavaan päivään saakka. Seuraavina päivinä uudistui kuulustelu ja viimein vietiin nimismiehen luo. Kun kielsin minua vastaan esitetyt syytökset, kävi nimismies minun kiinni, kirosi ja potkasi oven auki, paiskaten minut käytävään eräänä sunnuntai-aamuna lähdettiin meitä, noin 20 vankia, viemään Helsinkiin. Asemalla jouduimme suureen vankionoon. Meitä lähdetään kuljettamaan pitkin katuja, käymme monessa paikassa, mutta emme tahdo mihinkään kelvata. Viimein saamme eräällä koululla yökortteerin ja seuraavana aamuna vietiin suomalaiselle realyseolle. Siellä oli naisia jo noin 300 pappi meitä syntisiä oli vastaanottamassa ja piti meille pitkän puheen. Ruuaksi saimme mätää, hapanta kaalisoppaa kerran päivässä. Leipää annettiin pieni nokare ja illalliseksi pilantuneita silakoita. Kurjaksi me naisraukat menimme ja kaiken lisäksi vietiin meidät lopuksi vielä Santahaminaan. Santahaminaan oli kerätty naisia joka Suomen kolkasta. Kurjaa oli katsella, kun alkoi tulla vangituiden naisten synnytysaika minun siellä ollessani syntyikin joku lapsi. Tuntui hirveältä nähdä, kun uusia elämiä syntyy sellaisen kurjuuden keskellä paljalle kylmälle lattialle. Ei mitään vaateresua ollut äidillä antaa alastomalle ihmisalulle, joka oli syntynyt melkein kirjaimellisesti kahle jalassa. Voi sitä kurjuutta, mikä vangin osalle tuli. Likaisella lattialla täytyi rypeä syöpäläisten syötävänä. Kukapa voisi tätä kyllin tyhjentävästi kuvata? Sitä ei tarkalleen voi tietää muut kuin ne, jotka itse ovat olleet kokemassa. Santahaminassa oli naisia pari tuhatta. Heinäkuun alussa oli Santahaminassa yli tuhat naisvankia, joista eduskunnassa tehdyn ilmoituksen mukaan 86 prosenttia 15-20 ikävuosien väliltä. Heinäkuussa alettiin roiskia tuomioita naisillekin määrättiin kuolemantuomioita, elinkautisia, ehdonalaisia ja vapauttavia tuomioita. Minä pääsin aivan vapaaksi heinäkuun puolivälissä 1918. Suomenninnassa lausui tuomari jyrisevällä äänellä, että koska emme ole nähneet syypääksi maankavallukseen eikä valtiopetokseen, niin laskemme ihan vapaaksi. Tieto ei suurtakaan vaikuttanut, sillä enhän ollut enää ihminen, vain ihmisen varjo. Ryhti oli kadonnut, jalat olivat turvoksissa, paksut kuin kangastukit. Ei ollut paljoa henkeä jäljellä, kun viimein pääsin kotiin. Vielä sittenkin nimismies uhkaili, kun en jaksanut ensipäivänä näyttää itseäni poliisille. Kyseli vielä haluanko lisää. Ei ollut miehen sydän sulanut, vaikka oli syyttömän naisen lähettänyt kärsimään. Vankina oloaikanani en tietänyt miehestäni mitään. Kun tulin kotia kyselin vapailta ihmisiltä tietäisivätkö hekään mitään miehestäni. Sen verran tiedettiin, että paikkakunnan valkoiset olivat tunnustelemassa pitkin maata, missä vankeja oli säilytettävänä. Sittemmin sain kuulla, että mieheni oli vangittu Viipurin vallotuksessa. Siellä hurtat olivat saaliinsa löytäneet ja helluntajattona oli teurastus suoritettu. Silloin kai lahtarit vasta rauhan saivat, kun tämänkin rehellisen miehen tappoivat. Naistoverini oli menettänyt miehensä samalla kertaa kuin minäkin, lisäksi menetti hän pojan ja tyttären. Tytär oli taistellut saksalaisia vastaan suuri japanilainen kivääri kädessä eräällä aukealla pellolla. Sanovat tytön ampuneen erään saksalaisen ja sen jälkeen hypänneen punaisten panssarijunaan. Lahden taisteluissa oli tyttö vasta joutunut kiinni ja valkohurtat olivat hänet silloin tappaneet. Perheen äiti oli tulla hulluksi, kun menetti yhtä aikaa kolme perheensä jäsentä. Kuitenkin neljän vuoden perästä palasi poika neuvosto Venäjältä, jonne oli päässyt pakenemaan. Äiti tuli niin iloiseksi, että ei ollut millään uskoa, että se oli hänen oma poikansa. Hän kysyi monasti nimeltä, onko se Yrjö, ja kun viimein uskoi, että mies todella oli hänen Yrjönsä, niin itkuun purskahti äiti, kun edes yksi kadonneista palasi. Nämä ovat vain eräitä esimerkkejä työläisnaisen kohtalosta keväällä ja kesällä 1918. Työläisnainen. Luku lehtiä Punavangin päiväkirjasta. Päiväkirjan laatija, armas Viktor Alanne, oli punaisen hallituksen aikana Kouvolan aseman rahastonhoitajana, joutui toukokuun 11. päivänä 1918 valkoisten vangiksi ja sai virua lähes kuusi kuukautta vankeudessa, suurimman osan tuosta ajasta Riihimäen vankileirillä päästessään 1918 ehdolliseen vapauteen, oli hänessä jo pahassa mitassa vankileirikurjuudessa saamansa keuhko ja kurkkutuberkuloosi, joka vuotta myöhemmin vei hänet hautaan. Päiväkirja on nähtävästi pidetty, ainakin suurin osa vankeusajasta, salaa ja vaikeissa olosuhteissa, ja sen vuoksi on siitä ollut paikoittain mahdotonta saada selvää. Julkaistessamme tästä päiväkirjasta muutamia lehtiä, jätämme pois kirjoittajan perhesuhteita ynnä muita puhtaasti persoonallista laatua olevia kohtia. Muuten on päiväkirjan alkuperäinen sanamuoto säilytetty mahdollisimman tarkoin. Perjantaina, toukokuun 11. päivänä 1918 kello puoli yhdeksän illalla, tulo Kouvolan kasarmiin. Lauantaina ammuttu, kuitunen, hurme, arpinen, pietilä, lepistö, koski, olkkonen, sorsa. Kylässä yleinen kauhu. Sunnuntaina, toukokuun 13. päivä tutkinnolla Kouvolan asemalla. Tiliäännös 2037 markkaa. Maanantaina, toukokuun 14. päivä ruoka myöhästyy. Saatiin kello 1.15 sillinpala ja leipää. Kello 7 soppaa. Tiistaina kirjoitin Maikille, päiväkirjanpitäjän vaimo, Helsinkiin ja pyysin pakettia. Aamiainen kello yhdeksän, päivällinen puoli kahdestoista loppupäivä ilman ruokaa. Keskiviikkona, 15. toukokuuta. Laputus. Kaksi ja puoli tuntia. Lorstaina, 16. toukokuuta. Päivällinen kello 12 onnetonta, ettei tule ruokaa. Siltavuori toi kello puoli kuusi voileipää ja maitoa. Antoi 29 markkaa rahaa. Sain tietää, että Maikki ja lapset olivat sunnuntaina olleet Kouvolassa. Kuulin, että Halme on ammuttu Kymin tehtaalla. Perjantaina, toukokuun 17. päivä Maikilta, ei vieläkään mitään tietoa. Illalla kello kahdeksan ammuttiin taas kahdeksan miestä, niistä yksi meidän osastosta, nimi Outinen. Lauantaina vahteja lisätty. Ei yhtään ruokaa eikä muutakaan sallita tuoda sivulta päin. Alakuloisuus yleinen. Ensimmäkien heluntaipäivä 19. toukokuuta. Ammuttu viisi miestä. Varastettiin minun eväspakettini, jonka Rae oli jättänyt Kuhbergille. Kirjeen sain ja 30 markkaa rahaa. Kirjoitin äidille Hämeenlinnaan. linnaan. Aamulla satoi koko lailla ensi kerran sitten lumen lähdön alkanut yleinen rokotus, sillä isoarokkoa ilmennyt leirissä. Meidän huoneessa yksi tapaus vietiin eilen sairaalaan. Päivällä ammuttiin kaksi meidän huoneesta eräs silander, joka vietiin päivällispöydästä ammuttavaksi. Oli aiemmin tuomittu kuolemaan, mutta päässyt pakoon, joutunut kiinni ja tuotu tänne. 20. toukokuuta. Kurivankilassa yhä kovenee ei yhtään evästä sallita tuotavan ulkoa. Koko kasarmialue ympäröity piikkilangalla. 21. toukokuuta. Tutkinnot ovat alkaneet, mutta käyvät kovin hitaasti. Vain joku harva on tänään ollut tuomarin edessä. Isorokko leviää, yksi kuollut viety yhteishautaan. 22. toukokuuta. Kello kahdeksan aamiainen, kello puoli yhdestoista päivällinen, aivan liian suolainen kello puoli 12 vietiin ammuttavaksi Limnel, Porista, poika jäi itkemään tänne, sekä Lampinen, vaihdemies Viipurista. Sitä paitsi kaksi muuta miestä suuresta kasarmista. 23. toukokuuta. Illalla kello kahdeksan aikaan kaikki ulos. Nimien huuto. Pieni säikähdys, juuri kun sijoituimme riveihin alkoi kuularuiskuratista. Kaikki hätkähtäen kumartuivat. 24. toukokuuta. Kello on jo 11. aamulla, eikä ruokaa ole saatu sitten eilisen kello 11. aamulla. Siis koko vuorokauden paasto. Surkea katsella niitä, jotka eivät palastakaan saa ulkoa päin. Eilen eräs keräsi Santaan poljettuja sillinpäitä ja söi hyvällä ruokahalulla. Eräs oli löytänyt vanhan äärettömästi haisevan kaalin ja söi. Pari miestä lakasi työssä ollessaan vanhaa jauhomakasiinia, jonka lattialta keräsivät jauhonrippeitä ja keittivät niistä santoineen ja likoineen puurontapaista, jota ahmivat. Asemalle kello yksi ja kolme kaksikymmentä lähdettiin viemään junalle. Asemalla antoi Siltanen minulle voileipää ja maitopullon. Kunnon mies. Kirottua. Junassa kovin ahdasta. Riihimäelle saavuttiin puoli yhdeksäs. Kasarmille saavuttiin kello yksi yöllä. Oltiin 12 tuntia suljetussa umpivaunussa. 25. toukokuuta. Riihimäellä. Täällä suuret kasarmit. Kuulema tulee kaikkiaan keskitysleirille 18 000 vankia. Olo parempaa taas. Saa liikkua vapaasti ulkona piikkilanka-aidan sisäpuolella. Ruoka parempaa, mutta soppa-annos pienempi paljon saksalaista sotaväkeä aidan takana kaupustelemassa. Hinnat huikeat. Paperossit 5-15 markkaa, leipä 75-100 markkaa, konjakki. 150 markkaa pullo. Vangit ajettu ruokakomppanioihin A140 miestä. Minun komppania numero 10. Illalla kello puoli kymmenen kutsuttiin kaikki vangit ulos nimikirjoitusta varten. Silloin kohtaa minua kauhea yllätys. Äkkiä tunki sotilas läpi rivin ja tyrkkää raasti minut ulos. Tämä mies pois rivistä ja ulkopuolelle aidan. Tainslöröm samoin. Olin varma, että viimeinen hetki oli tullut. Olin kovin kalpea. Sanoivat meidät vietävän komendantin kansliaan päävahtiin. Upseeri esitti meille, että muuttaisimme päävahtiin, jossa voisimme saada erinäisiä etuja. Kieltäydyimme ja kello 15 minuuttia yli kymmenen marssimme keventynein mielin takaisin omaan koppiin. Toverit olivat varmoja viime matkastani ja ilostuivat, kun palasin. 26. toukokuuta. Eilen varastettiin paljon ruokapaketteja, erään kengät, takki ja alusvaatteet. Saksalaiset möivät venäläisten hylkäämiä kuivia mätiä kaloja, viisi markkaa pari. Joku keräsi ojasta luita, joita paistoi hiiloksella, ja söi. Vesi alkaa tyysten loppua. Lisää miehiä 1800. Aamulla tuotiin nuori telegraafineitonen, Saajanen. 27. toukokuuta. Eväät kaikki loppu. Nälkä kurnii. Miehiä kaatuu heikkoudesta syötyään ruokaparakin lattialle. Sairaita paljon. Yöllä on mahdoton kulkea toilettiin, sillä makaavia on kaikkialla, kaikissa asennoissa. Haju kamala. Klosetit pöyristyttävässä kunnossa. Vesipulollisesta, ken sellaisen onnistuu saamaan, tarjotaan kaksi markkaa, pienestä kulauksesta yksi markka. 28. toukokuuta. Täytyy myydä kelloperineen sotilaalle nälissään. Sain siitä leivänkappaleen ja palan pohjalaista juustoa sekä peipöossilaatikon. Mitään evästä ei kuulu mistään. Tänään saatiin elukkain rehukakusta keitettyä sopan tapaista, täynnä kauran ja vikkeriä. 29. toukokuuta. Kuri kasarmilla on kovennut. Uusi komendantti Eversti Kramer saapui. Vaikea näyttää vaimoilla olevan toimittaa tuomisensa piikkilangan tälle puolen. Tänään saatiin kello 12 jonkinlaista soppaa perunajauhoista, pellavansiemenistä ja ruisjauhoista. Nälkä ei lähde. Yhä enemmän sairaita ja nälän heikentämiä. Eilen saivat viimeiset komppaniat ruoan ensi kerran päivässä kello kuusi aikaan illalla. 8. kesäkuuta. Eräs mies makasi kuoleena aamulla lattialla. kuolema. Vihdoinkin kuulustelulle. Pääsin ensimmäisenä kuulusteluun kello puoli kolme aikaan ja kesti sitä noin 15 minuuttia. Kovin rauhallinen tuomari verrattuna viereisessä huoneessa olevaan, jonka kuulin huutavan ja kiroavan, mitä perkeleitä ja niin edelleen tutkittaville. Minua vastaan toistaiseksi ei mitään raskauttavaa. Myrskyä esimerkiksi kuulusteltiin yli kolmea tuntia. Orasmaata kaksi tuntia 20 minuuttia ja niin edelleen. Puhuivat, että meitä, etenkin helsinkiläisiä, tullaan lähettämään viaporiin. Se vielä puuttuisi. Aina helvetillisempää vain. Tämä kuulustelu oli vain alustava. Täällä kai saan viettää loput luetut päiväni sen sijaan, että vielä jonkun ajan olisin saanut nauttia keväisestä luonnosta. Kohtalon kirous. 9. kesäkuuta. Sunnuntai. Ilma ihana. Aamulla antoi eräs suojeluskuntalainen nulikka näytteen heikäläisten pirullisuudesta. Ojan reunalla istui mies, kaiketi vähän kielletyllä alueella. En tiedä varottiko häntä ennen, mutta äkkiä ampui hän mieheen. Ei osunut, mutta peljästyksestä putosi mies kivillä pohjattuun ojaan ja sai reikiä päänsä täyteen. Sen sijaan lensi räjähtävä kuula kasarmin seinustalle aivan lähelle meidän ikkunaa ja haavoitti kolmea seinustalla seisovaa miestä kaulaan, päähän ja käsivarteen. Ei enää uskalla liikkua ulkosallakaan. Samoin taas illalla kymmenen aikaan ampui vahti yhden miehen, joka oli eksynyt ojan toiselle puolelle. Tämä tapahtui myös melkein ihan meidän ikkunan alla. 10. kesäkuuta. Illalla ampui vahtisotilas taas erään 18-vuotiaan vangin rinnasta läpi, tämän yrittäessä lanka-aidan läpi tunkeutua vettä hakemaan vesisäiliöstä. Sotilas ampui pakosta, upseerin nimenomaan käskiessä. Poika jäänee sentään henkiin. 11. kesäkuuta. Yskää. Päätä pakottaa ja reumatismi vaivaa ja muutenkin alakuloisuus. Ei ole puhtaita alusvaatteita ja elukoita on kovasti. 12. kesäkuuta. Kova reumatismi vasemmassa käsivarressa, jota en voi nostaa ylös. Olivat taas ampuneet miehen samasta syystä kuin 10. kesäkuuta. Metsästä on löydetty mannisen ruumis ammuttuna puoleksi kaivetun haudan partaalla. Vahdit ampuneet. Kurjuus miesten keskuudessa nyt yleistä, sillä rahat kaikilta melkein loppuneet. Paperossin pätkiä kerjää kymmenkunta, jos syöt ulkopuolella, asettuu ympärillesi piiri miehiä, kaikki kilpaa ruinaten sopan jäännöstä. 13. kesäkuuta. Soppa melkein paljaista kaurankuorista, joten puolet sopasta täytyy sylkeä ulos. Leipä myös kaurankuorista ja ylen työlästä syödä. 14. kesäkuuta. Aamulla taas yleishallin käytävälle kuollut mies, vanha okestron tänään alettu laskea kotiseudulle suurempia miesmääriä, joten täällä vihdoinkin alkaa väen vähennys. Myöhemmin. Ei ketään vielä pois, vaan ainoastaan uudesti rekisteeraus. Vatsani tullut kipeäksi kauraleivän syönnistä. Tasan viisi viikkoa ollut vangittuna. 16. kesäkuuta, sunnuntai. Hirveä tuuli. Santa ulkona lentää pyrynä ja huoneessa ei saa olla koko päivänä, sellainen on määräys. Salasentään koetetaan pysytellä sisällä. Ikävä päivä. 20. kesäkuuta. Taas vaivaa alakuloisuus ja väsymys ja pahat aavistukset. Asun taas uudessa murjussa. Kuinka kauan, kun taas ajetaan muualle? Ilmaherttaisen kesäinen. Vankeja kuolee lukuisasti sairashuoneissa. Puhutaan, että oikeudenkäynti alkaa vasta heinäkuun ensimmäinen päivänä. Kauheata kidutusta. Käki kukkuu tätä kirjoittaessani ikkunan vastapäisessä metsässä lisätäkseen vain ikävääni ja kaipuuta ulos vapauteen. 22. kesäkuuta. Vihdoinkin paremmat olot. Minut muutettiin ulkopuolelle varsinaisen kasarmin kirjoitustöihin. 24. kesäkuuta. Juhannus. Satelee silloin tällöin, kirjoitin Maikille ja esitin hänen tänne tulemaan N talon luo tällä viikolla, joten saan tavata. 26. kesäkuuta. Tuli ukaasi, että teetä, sokeria ja tupakkaa saa lähettää vangeille esikunnan välityksellä. Päätäni on särkenyt. Koko viikon, joka päivä vapautetaan noin 40-50 vankia. Kuulin ensi kerran tänä kesänä ukkosen. Kävi koko tuimasti ja satoi runsaasti. Rahaa eikä pakettia ei kuulu. Raha olisi erittäin tarpeen. 29. kesäkuuta. Jo aamulla seitsemän aikaan nuoritalo toi Maikin tuomia tavaroita, joista arvasin, että hän vihdoin oli tullut. Puoli kahdeksan tapasin Maikin esikuntatalossa Ville NN kamarissa. Hän oli täällä kello kolmeen saakka. Toinen heinäkuuta. Pää yhä kipeä. Tähän asti on kuollut vankilassa kaikkiaan 951 vankia. Korea numero vai mitä? Neljällä ruumislaatikkojen tekijällä on täysi työ saada tarpeeksi yksinkertaisia laatikoita. Ilma tänään lämmin, ehkä liian lämmin. Toista viikkoa riihimäillä maannut voileipäpakettini saapui vihdoin käsiini, mutta kaikki pilalla joitakin leivänkuoria pelastin. 5 heinäkuuta. Vapaaksi yli 200. Aamusta lähtien saa kontrollin läpi lähettää ruokaa vangeille. Ihmettelen, missä kunnossa paketit saapuvat perille. 6. heinäkuuta. Aina vaan kuuma. Tänä aamuna tuli kielto, ettei vankeja enää vapauteta esikuntien eikä yksityisten takuulla, ainoastaan tutkintotuomarin lausunnon perusteella. Ei ennättänyt maikkikaan mitään hommata niin, että tiesi Jumala pääsenkö täältä enää elävänä. 7. heinäkuuta. Löysin maidonhakureisulla ensimmäiset mansikat. Kypsiä suuria, punaisia. Horpassa oli omenapuu täynnä raakiloita niin, että kai tulee omenoitakin ja heinä on mitä rehevintä. Ikävä alkoi taas kalvaa, kun ei pääse vapauteen nauttimaan kaikesta tästä. 8. heinäkuuta. Saimme uudet ololiput minun oikeuttaa kulkemaan virka-asioissa piikkilanka-aitauksen ulkopuolellakin. Paljon työtä tänään kansliassa. Teinström pääsi tänään pois, samoin Ahon jaska ynnä muita. Olen ylen sairas tänään, taitaa sateinen ilmakin siihen aiheuttaa. Kuolevaisuus taas suuri. Ruumislaatikoita kannetaan ulos sairaaloista vähän väliä. 9. heinäkuuta. Leipää ei ole ollut lainkaan kolmeen päivään ja puurokin on loppunut, sillä jauhoja ei ole. Ruokahalua minulla ei onneksi ole sillä soppaluirua, hapankaalia, en voi syödä vastapäätä olevassa päävahdissa pienessä kalleriikkunassa huutaa hulluksi tullut mies minkä ennättää. On olevinaan saunassa. 11. heinäkuuta. Tasan kaksi kuukautta kulunut vankeudessa. Oikeudenkäynti on nyt alkanut lopultakin, ainoastaan kaksi osastoa kymmenestä istuu. Luomiot ovat kolme, viisi, kahdeksan vuotta. 12. heinäkuuta. Tänään langetettiin kaksi kuolemantuomiota, keitä ovat, en tiedä, ja yleensä kaikki tuomiot ovat ylen ankaria. Kuolevaisuus kasvaa pelottavasti. Kuukausi vielä, niin suurin osa on kuollut, etenkin, kun mätäkuu on lähenemässä ja ilmat hyvin lämpimiä. 15. heinäkuuta. Rautiainen vietiin tuomiolle. 12 vuotta kuritushuonetta ja 15 vuotta kansalaisluottamusta vailla. Paneväkisin ajattelemaan, mikä on oma osani. Terveyteni tuntuu taas hieman paranevan. Ruuhonen sai viisi vuotta ehdollista vapautta. Illalla sanottiin, että pappi antoi herran ehtoollisen kolmelle kuolemantuomitulle, jotka telotetaan varhain huomen aamulla. Kaameata. 17. heinäkuuta. Päivä sateinen ja syksyinen. Tarkastuksen jälkeen on majuri Kramer uhannut erota, sillä hän ei voi mitään kaikelle kurjuudelle. Kuolevaisuus etenkin tällä viikolla kasvanut pelottavasti. Kaikkialla kannetaan ulos ruumiita sairaaloista, kasarmeista, ulkoapihamailta, päävahdista ja ulkohuoneista. Oikein kuoleita luurangolta kolisevia luukasoja. 18. heinäkuuta. Kävin rii ja koetin kolme kertaa soittaa Hämeenlinnaan saamatta vastausta. Paluumatkalla tuli vastaani kaksi ambulanssivaunua kattoon asti ladottuina alastomilla ruumiilla, matkalla hautaan samanlaisessa asussa kuin maailmaankin tulivat. 20. heinäkuuta. Pyysin päästä lääkärille. Vastaanotto maanantaina kello kahdeksan jälkeen. En jaksa olla töissäkään taas. 26. heinäkuuta. Myrsky tuomittu kahdeksan vuodeksi. Kasarmissa numero 18 ammuttu kolme miestä, jotka ovat kurkistelleet ulos ikkunasta. Luomionsa saaneita. Näitä oli majuri korkea-omakätisesti piffannut yhden, joka kurkki ulos kellosetin ikkunasta. 28. heinäkuuta. Ikävä sunnuntai. Sairas ja hermostunut. Kärpäset kovin vihaisia. Ei uutta mitään. Viime yönä olivat vankilan päällysmies Laitinen, Postelioni ja ylioppilas Marttinen kuulemani mukaan pampulla hakanneet erästä onnetonta, jota koettivat saada tunnustamaan joitain murhatekoja. Valitushuudot kuuluivat hyvin yläkertaan. Piesty kuoli aamulla. 30. heinäkuuta. Aion juuri kirjoittaa ahdille ja pyytää uutta lausuntoa, kun sain tietää, että asiani on huomenna esillä sataviisi osastossa. 31. heinäkuuta. Viisi vuotta kuritushuonetta ja kymmenen vuoden kansalaisluottamuksen menetys sen jälkeen. Kauhea isku. Minut tuomittiin aseman komisariona eikä kasöörinä. Armoa täytyy anoa vasten tahtoaan, vaikka auttaneeko sekään. Sain Jumalan kiitos kuitenkin jäädä entisille oloilleni, toimeeni ja asuntooni. 18. elokuuta. Huhuudstandsbladetissa Helsingin ruotsinkielinen porvarilehti Nimim. AGG kertoo täkäl. Vankila käynnistään. Koko artikkeli aivan liioiteltu, mitä tulee esimerkiksi ruokaan. Hän esittää siinä ruokalistan vangneille 13. päivältä tätä kuuta nimittäin kauraryyniä 120 grammaa, soppajuuria 90 grammaa, pellavan jauhoja 10 grammaa, hapankaali 150 grammaa, lipeäkalaa 70 grammaa, lihaa 220 grammaa, silliä 200 grammaa leipää 80 grammaa ja suolapapuja 90 grammaa, ja sanoo lopuksi, että monen vapaudessa eläjän kielelle vesi herahtaa lukiessaan tämän. Lihaa esimerkiksi 220 grammaa. Menkää suolle. Ehkä kuukaudessa, mutta ei yhdessä päivässä. Kuolleisuus on muka vähentynyt ja kuitenkin on ollut viikkoja, jolloin keskimäärin 50-60 kuollutta on joka päivä haudattu. 23. elokuuta. Ison sairaalan luona työskentelevä työsakki 8-9 miestä karkasi tänään yhdessä vartijasotilaan kanssa. Ihanaa! Armahdusanomuksiin saapuu joka päivä päätöksiä, noin joka viides saa alennusta, noin joka 20 pääsee ehdonalaiseen. 27. elokuuta. Majuri Kramer jätti tänään virkansa. Sijalle tulee komis. Dalman Helsingistä. Illalla oli Riihimäen kirkossa iltama vankilan kirjaston hyväksi. Myrsky ja minä myymme pilettiä. Ohjelma hyvä ja osaksi vankien suorittama, kuten köörilaulua ja viulunsoittoa. 8. syyskuuta. Vapaaehtoinen ilmoittautuminen Saksaan pakkotöihin noin 450 kirjoittautunut. 10. syyskuuta. Räätäli Hokkasen, Halosen, kuolemantuomio pantiin heti täytäntöön lähellä Rautasen torppaa. 15. syyskuuta. Vankila muuttui siviilivankilaksi, eli tuli vankeenhoitohallituksen alaiseksi. Luomitut numeroitiin uudestaan, maalaamalla selkään eriväriset numerot. Ensimmäinen luokka, valkeat, toinen luokka, keltaiset, kolmas luokka, punaiset, niihin kuulun minä, ja neljäs luokka, siniset. Maalaamista jatkuu huomennakin. 16. syyskuuta. Elinkautiset, luvultaan 59, vietiin kello 9 aamulla vahvasti vartioituina Lappeenrantaan. 24. syyskuuta. Taas pääsi yksi joukostamme, Nim. Jöran Rot. Minut siirretty työnjohtajan konttoriin jonkinlaiseksi tuntikirjuriksi. 25. syyskuuta. Päätimme me yhdeksän miestä kokoontua Hämeenlinnassa 1920. 23. päivä kesäkuuta nämä yhdeksän ovat Antti Myrsky, Eetu Pohjola, Toivo Ketola, Emil Rautiainen, Virta, Frans Hiilos, Lukas Hietanen, G. Rot ja minä. Päiväkirja jatkuu samaan suuntaan, kunnes sen kirjoittaja viimein vapautui ne yhdeksän miestä, jotka 25. syyskuuta 1918 päättivät kokoontua Hämeenlinnaan eivät kokoontuneet. Armas Alanne, päiväkirjan pitäjä, kuoli kurkkutuberkuloosiin marraskuussa 1919. Rot sai traagillisen kuoleman 1920. Hänet löydettiin kuolleena putkasta. Helsingin valkoisten väitteiden mukaan oli hän itse ottanut myrkkyä. Kuolema on hämärän peitossa. Hiilos oli vankina. Myrsky pääsi vapaaksi viimeisenä noista yhdeksästä vasta toukokuussa 1921. Luku, markkinahintoja, vankileirillä. Hintoja millä sotilaat möivät eri tavaroita Kouvolassa. Yksi laatikko Petrograd, hirvi, talous ja majakka, savukkeita, 4-6 markkaa. Normaali hinta 25-40 penniä. Yksi laatikko fennia, epok, matti, työmies 5-10 markkaa. Normaali hinta 40-50 penniä, kaksi sikaaria 2-5 markkaa. Puoli 5-15 markkaa, sama kanssa 10-20 markkaa. Puoli leipää 15-40 markkaa, markkaa. markkaa. Yksi leipä tai limppu 40-100 markkaa. Normaali hinta näihin aikoihin 3-5 markkaa. Riihimäellä saksalaiset ja suomalaiset sotilaat vaativat seuraavia hintoja. 1 laatikko paperossia 5-15 markkaa. 1 kananmuna 3-5 markkaa. 1 purkki sardiineja 5 markkaa. 1 leipä 50-100 markkaa. 1 purkki hunajaa neljännes kilo. 35-50 markkaa. Sikaarit 1-2 markkaa. Pari kuivattuja kaloja viiteen markkaa. Limonaadipulollinen vettä kaksi markkaa. 24 litraa maitoa viidellä markkaa. Pieni voileipä ennen 10 penniä 5-8 markkaa kappale. Luku, voittajain mässäys. Vastatessaan eduskunnan työläisedustajain taholta tehtyyn valkoista terroria koskevaan välikyselyyn lausui Suomen sotaministerit Heslef vuoden 1919 alussa, ettei voida odottaakaan olojen vankileireillä olevan tyydyttävien aikana, jolloin lähes toinen puoli kansaamme syö pettua. Mutta sotaministeri vältti mainitsemasta miksi lähes toinen puoli kansasta söi pettua. Sillä vastaus olisi tällöin voinut olla vain yksi, suuri osa kansasta näki sen vuoksi, että pieni omistava osa kansasta mässäsi ja keinotteli ja kavalsi leivän työtä tekevän kansan, siihen luettuna, valtiorikosvangitkin, suusta. Tätä valkoista vakkanaalia voittajien sisällissodan jälkeistä melastusta kuvaa muudan suomalainen kirjailija seuraavaan ytimekkäiseen tapaan ei voi olla punastumatta häpeästä maansa puolesta nähdessään minkälaiseksi se valkoisten käsissä kädenkäänteessä paheni. Alkaen hallituksesta ja ylemmistä ja alemmista siviili- ja sotilasvirastoista sekä näiden yksityisistä virkailijoista tavallisiin valkoisiin kansalaisiin, elintarvehujareihin ja manttaalipappoihin, välikäsiin ja onnenonkijoihin asti, pettivät kaikki, rosvosivat kaikki, elivät kuin viimeistä päivää kaikki koko maan sivistyneistö heitti pois viimeisetkin tekopyhyyshetaleensa, paljasti oikean karvansa, sisällissodassa oli se kantanut lainkuuliaisuuden ja kansalaiskunnon kilpeä punaisia pahantekijöitä ja varkaita vastaan, maan vallassa liikkuivat ujostelematta maantieritareina, kähveltäjinä, väärentäjinä. Aatelismies kilvan nousukkaan kanssa, virkamies valkoinen suomalainen saksalaisen kanssa, kaikki puhdistivat, peijasivat, besorkasivat rosvottiin valtiolta ja rosvottiin yksityisiltä, rosvottiin jopa hirsipuut puhtaiksi. Murhattujen työläisten jälkeenjäämistöt, nekin kulkivat toiselta varkaalta toiselle. Eipä edes maisterismiehet kammoneet kähveltää nälkään kuolleiden täisiä ryysyjä. Ja manttaalipapat istuivat aittojensa kynnyksellä ja hykertelivät kämmeniään, kaikesta sai satakertaisen hinnan ja valkoinen välikäsi kuljetti Viljan, isänmaan ystävälle, tämä jaksoi maksaa, sillä hän kaappasi missä oli. Hallituksella ei ollut aikaa pitää lukua keinottelijoista ja varkaista. Sillä nyt jahdattiin vain työläisiä. Ja kähveletyillä varoilla mässättiin, ja saksalaiset hyväntekijät, ystävät ja aseveikot olivat lakkaamattomien juhlimisien esineinä. Saksalaisia syötettiin ja juotettiin ja kannettiin käsivarsilla. Saksalaisille vapauttajille tarjosivat ujostelematta sulojaan vallasnaiset, se oli kansalaisvelvollisuus, isänmaallisen hyven velvoitus. Edellä lainattu kuvastaa tietysti työläisten ajattelutapaa ja saattaa siltä, joka ei ole lähemmin seurannut Suomen tapahtumia, tuntua puolueelliselta arvioinnilta. Mutta karkea todellisuus oli tässä, kuten usein muulloinkin, järkyttävämpi kuin sen kuvaus sillä itse sotaministeri hän ilmoitti, että lähes puolet kansasta söi pettua, ja tämä ei vielä merkinnyt, ettei suurin osa kansasta olisi nähnyt nälkää. Niin, nähtiinpä itse valkoisen mässäyksen pesäpaikassa, Helsingissä, niin ankaraa nälkää, että heinäkuussa 1918 kuoli siihen yksi henkilöpäivää kohti, se tahtoo sanoa 30 ihmistä kuussa, tieto minkä porvarillisetkin lehdet ovat todistaneet oikeaksi ja niin ujostelematonta, peittelemätöntä ja avointa kuin niiden mellastus ja ylellisyys olikin, jotka olivat tilaisuudessa harjoittamaan keinottelua kansan nälällä taikka puhdistamaan kruunun varastoja, mikä varsinkin sotasaaliiseen nähden saavutti kerrassaan käsittämättömän laajuuden, kohosi sentään joskus itse jäin omastakin leiristä, jos kohta heikkoja. Varoituksen ja tuomion ääniä, jotka sinänsä kyllä eivät merkinneet muuta kuin että ovat historiallisia todistuskappaleita jälkimaailmalle valkoisesta siivottomuudesta ihannetilan sijasta, mikä piti seurata työväen kapinan kukistumista. Niinpä kirjoitti Helsingin sanomat, myöhempään keskustahallitusten äänen kannattaja, Suomen maanviljelijän valtavat joukot, joissa tulisi olla kansakunnan siveellinen tuki, palvelevat kilvan mammonaa, valmiina myymään rahasta isänmaan vaaranalaisen vapauden, rikkomaan kansalaisrauhan ja hävittämään lainkuuliaisen yhteiskuntajärjestyksen. Turun sanomat taas kirjoitti, ei missään maassa ole kaikenlainen keinottelu, lakien julkea rikkominen, säädöksistä poikkeaminen ja yleensä kaikkien tähän asti pyhänä pidettyjen oikeus ja siveyskäsitteiden halveksiminen päässyt sellaiseen hurjaan vauhtiin kuin Suomessa viime aikoina. Kirjaimellisesti vallitsee meillä nyt sisällissodan jälkeen kaikkien sota kaikkia vastaan, vaikkakaan ei sitä käydä aseilla. Kukaan ei välitä vähäkään kuinka käy lähimmäisen, kukaan ei kiinnitä huomiota isänmaan etuun, ei valtiotalouden asemaan, ei koko yhteiskuntarakenteen pysyväisyyteen, kysymys on vain siitä, mistä eniten saisi kerätyksi pääomia vaikkapa toisen hengen hinnalla. Nykyinen olotila Suomessa on kansallinen häpeä, syvä alennuksen tila ja rappiolle joutuneisuuden aste. Eri yhteiskunnan asteilla on päässyt vallalle sellainen siveellinen höllyys ja kurittomuus, että suorastaan kammottaa. Eikä suinkaan kammottanut suotta, kun itse ministerit kävivät hyvällä esimerkillä yhteisen kansan edellä ja käyttivät valta-asemaansa pettääkseen taikka yrittääkseen pettää valtiota satumaisilla summilla. Uudessa Suomettaressa, nykyään Uusi Suomi, fassistien äänen kannattaja, kirjoitettiin kerran niin ikään, kirkolliskokouksessa Turussa seurakuntain isät neuvottelevat ankarasti katkismuksen opetuksen alkamisesta. Mutta kuinka voi opettaa katkismusta pienokaisille, kun rosvot rehentelevät julkisilla toimipaikoilla? Ei, seitsemäs käsky on nyt naulattava jokaiseen seipäiseen. Mutta lausuipa itse edellä mainittu kirkolliskokouskin tilanteesta painavan sanansa, nälänhätä uhkaa syöstä tuhannet epätoivoon, jopa kuolemaan mutta tästä nälänhädästä rikastuvat toiset. Kuta enemmän köyhien leskien kyyneleitä ja huokauksia, sitä enemmän rahaa ahneiden arkkuihin. Kaikki tämä vain laajentaa eri kansankerrosten välistä kuilua, vielä sitäkin enemmän se laajenee, kun hädän kasvaessa toisaalla yhä vain toisaalla nautinnonhimo, irstaus ja hekuma kasvaa. Meidän täytyy tunnustaa, paljon puuttuu, kansamme sielu on sairas. Kansan sielu oli sairas, vaikka juuri oli tehty niin perinpohjainen operatsiooni, että 26 000 työläistä menetti siinä henkensä. Mutta kirkolliskokouksen varoituksen sanoilla ei ollut mitään kaikupohjaa, sillä juuri papidan olivat innolla taistelleet olotilan aikaansaamiseksi, missä oli omiaan rehoittamaan irstaus, nautinnonhimo ja hekuma. Kaikki Suomen papit Kai yhtä poikkeusta lukuunottamatta olivat olleet valkoisten puolella sisällissodassa, ja jokainen heistä olisi allekirjoittanut saarnan, minkä muudan, jo herransa eteen astunut prelaatti sisällissodan aikana piti, ja missä hän muun muassa lausui, tämän sodan on Jumala siunannut ja siunaa edelleen, sillä hän on säätänyt esivallalle miekan, että se olisi rangaistukseksi pahoille ja kiitokseksi hurskaille. Tämän sodan puolesta on niin ihanaa rukoilla. Mutta perkeleen joukkojen, punakaartilaisten aseille ei Herra Anna menestystä, vaikka joku yrittäisikin sitä niille rukoilla. Ja kuitenkin tuntui siltä, että hurskaat oli kokonaan lastumaan päältä ja että jäljelle olivat jääneet pahat, joita ei kukaan rangaissut. Mutta kaikista vaisuista parannuksen sanoista huolimatta pahennus vain paisui paisumistaan ja varsinkin armeija oli niin suuri ryövärin luola, että Porvarillinen Lehti Fyren tasan vuosi sen jälkeen, kun työläisten vastarinta oli pääasiallisesti nujerrettu, katsoi asiakseen paljastaa seuraavia suorastaan tragikoomillisia asioita. Oli aika, kirjoitti lehti, ihana aika, jolloin me niin pian kuin joko elämässä taikka sanomalehdistössä, etupäässä sanomalehdistössä, tuli puheeksi meidän rumat tekomme tai rumat ominaisuutemme, voimme loukkaantuneena viattomuuden paatoksella viskata koko maailman silmille tuon kaikkea selittävän ja kaikkia puolustavan sanan, venäläistä turmelusta. Jotenkin samanlaisella syyttäjän paatoksella kuin nykyään keisari Wilhelm tiuskaa sanan Ludendorff ja Ludendorff sanan keisari Wilhelm. Venäläinen turmelus oli meille ikään kuin suuri ja komea pielus meidän syntisen päämme alle pantavaksi, mutta se ihanuus katosi kuten niin paljon muutakin Venäjän vallankumouksen vedenpaisumukseen. Hyren huomauttaa sitten kuinka saksalaiset Suomessa panivat puhtaaksi kaiken mitä käsiinsä saivat ja kuinka poliisit valittivat, että kyllähän me ennen luulimme, että venäläiset osaavat tehdä koiruuksia ja varastaa, mutta kyllä ryssät sentään ovat taitamattomia hutiluksia siinä asiassa saksalaisten sotilasten rinnalla. Tässä yhteydessä on paikallaan huomauttaa, etteivät saksalaisten koiruudet ja varkaudet suinkaan kylmentäneet heidän ja valkoisten välejä. Päinvastoin nämä riensivät kaikessa noudattamaan saksalaisten upseerien toivomuksia. Niinpä myönsi Suomen hallitus maailmansodan vielä riehuessa 50 000 markkaa saksalaisen upseerikodin ja upseeriklubin kunnostamiseksi neutraalin Suomen pääkaupungissa. Ja aineellisen muodon saaneiden suosionosoitusten lisäksi tuhlattiin saksalaisille liikuttavan kauniita sanoja. Varsinaisten juhlarunojen lisäksi, jotka tavallisesti oli omistettu keisari Vilhelmille ja hänen varmalle voitolleen, tulivat loppumattomat juhlapuheet. Kuinka lausuikaan esimerkiksi viipurilainen tohtori M. Eeri, yhteisissä vaaroissa, taistelussa yhteisen suuren asian puolesta solmittu veljesliitto tulee kestämään läpi ajan ja ikuisuuden ja että Suomen porvarit tarkoittivat tällaisilla tunteen purkauksilla totta, näkyy muun muassa siitä, että kenraali von der Goltz vielä herran vuonna 1923 vieraillessaan Suomessa sai kulkea loppumat omia kunniakujia. Mutta eivät suomalaisetkaan vapaustaistelijat olleet oppimestareitaan huonommat, jatkaa Fyrenlehti edelleen. Ja lehti kertoo eräästä Vänrikistä, joka joutui kiinni häpeämättömästä varkaudesta, mutta sai kaikki ikuisiksi ajoiksi anteeksi, koska varastaminen armeijassa oli niin yleistä. Ja lehti jatkaa, Huhu kertoo, eikä ainoastaan huhu, että hiljattain pidetyssä yleisessä kassatarkastuksessa Viipurissa kaikki muut sotilaskassat olivat enemmän tai vähemmän pesorkatussa tilassa paitsi yksi, erään rykmentin kassa, jonka rykmentin upseereilla oli suurempi sivistys kuin Lokstetterleirisivistys, kuten lehti sanoo. Ja lehdessä kirjoitetaan edelleen jääkärieversti Sihvosta, josta olisi tullut kansallissankari, jos valkoinen Kateus olisi sen sallinut. Nyt hänen kunniastaan on tuskin muuta jäljellä kuin besorkattu erävapaussodan kassakladissa, suuruudeltaan 130 000 markkaa, vai oliko se enemmän, selvittämättömiä eikä edes selvitettävissä olevia varoja. Ja edelleen nuori jääkärinousukas ja kultapoika kapteeni Takkula, hän, joka mielellään kutsui itseään ensimmäiseksi jääkäriksi, vangitaan väärännyksistä ja noin 200 000 markan kavalluksesta rykmentin varoja. Eräs eri kymmenes tekee itsensä kuuluisaksi voiopparina, eräs jääkäri Vänrikki Y tekee erinäisiä kolttosia, eräs jääkäri Majuri Niinikään. Hämeenlinnassa varastaa jääkäri Vänrikki Veijola kaksi hevosta omasta patteristaan. Turussa vangitaan Vänrikki Vahberg, Helsingissä luutnantti Backberg. Ja Fyrenlehti lopettaa, meidän saksalaiset opetusupseerimme, jotka niin usein lausuivat pohjattoman halveksumisensa suomalaisten oppilastensa oppivaisuudesta, voivat nyt ylpeillä näiden saavutuksista Wilhelmin, Besorkausmestarin koulussa. Fyrenlehti tekee paljon paljastuksia, mutta hipaisee yhtä kaikki vasta vähän pintaa. Lehti ei puhu mitään armeijan intendentuurihuijauksista eikä satoihin miljoonin nousevista sotasaalisvarkauksista, joista suurin koski luoteisella rajalla ollutta sotasaalismäärää, mistä matkalla sitä Ruotsin kautta kuljetettaessa tornion hävisi tavaroita noin sadan miljoonan markan arvosta tavalla, josta vain valkoisten sotaministerit Heslef lienee ollut täysin selvillä. Lehti ei mainitse mitään sotasaalisvarkauksista Mikkelissä, ei samanlaisista kähvellyksistä Turussa, Kuopiossa, Viipurissa, Helsingissä, Puolannalla ja Sortavalassa, mutta ennen kaikkea Karjalan kannaksella, missä sotilashenkilöt ryöstivät huviloita, joiden omistajat olivat levottomina aikoina paenneet, ryöstivät puolentoista vuoden ajan ja kenenkään häiritsemättä. Nousten varastettujen taikka hävitettyjen tavaroiden arvo ehkäpä moniin satoihin miljooniin. Niinikään ei lehti mainitse mitään sotasaaliskähvelyksistä Suomenlinnassa. Mutta sotaministeristö ja sen alaiset eivät olleet ainoita, jotka osasivat besorkauksen jalon taidon, jota ei suinkaan oltu hankittu yksistään lokstet erin leirillä. Kaikilla muillakin ministeriöillä ja näiden alaisilla oli salaperäiset arnihautansa. Muuan huijausyhtiö esimerkiksi myy valtiolle kolme koskea 10 miljoonan markan kauppahinnasta, vaikka oli itse maksanut niistä vain neljännes miljoonaa, ja yhtiön yhtenä kaikkein huomattavimpana jäsenenä havaittiin olevan sisällissodan laittoman. Valkoisen hallituksen puheenjohtajan Heikki Renvallin, joka muuten kuului sisällissodan jälkeiseenkin hallitukseen, missä ministeriominaisuudessaan ehdotti hirtettäväksi kaikki punarikolliset, mutta samaan aikaan harjoitti itse laillista huijausta mittakaavassa, mikä olisi saanut pahimmankin punarikollisen kalpenemaan. Mutta että puolet kansasta söi pettua, ei ollut mikään ihme, kun itse elintarvepäällikkö, Paloheimo, joka tietysti oli etukädessä vastuussa elintarvetilanteesta maassa, toimi tässä ominaisuudessaan kyynillisyydellä, joka saavutti suorastaan hirtehisyyden asteen. Hänen ministerikautenaan osti hallitus 9 miljoonan markan arvosta puutarhasiemeniä, jotka paitsi sitä, että olivat suurelta osaltaan täysin itämättömiä, maksoivat kaksi kolme kertaa ylikäyvän hinnan ostettu siemenmäärä oli lisäksi suunnattoman paljon suurempi kuin vuotuinen tarve. Jotta olisi saatu kaupaksi nämä ala-arvoiset ja ylihintaiset siemenet, kielsi elintarvehallitus yksityisiltä siementen maahantuonnin. Tämä herätti kuitenkin asianomaisten vastarinnan ja tapauksesta kehittyneessä suuttumuksen myrskyssä paljastui koko huijaus. Mutta tämä ei vielä ollut elintarvepäällikön kunnottomin teko. Ministeriominaisuudessaan koetti hän myös kaikin keinoin saada valtion ostamaan leivän vastikkeena selluloosaa, mitä olisi hankkinut selluloosatehdas, missä elintarvepäälliköllä sattumalta oli runsaasti osakkeita. Ja tämä tapahtui sen jälkeen, kun Ruotsissa oli tarkoilla tutkimuksilla osoitettu, ettei selluloosalla ollut ihmisravintona pienintäkään arvoa mutta vasta sen jälkeen, kun professori Tikerstet, sama mies, joka aikaisemmin oli paljastanut jäkälähuijauksen, samoin kuin myöhemmin nälkäkuolemat vankileireillä, oli puuttunut asiaan, joutui tämä elintarvepäällikön katala yritys Karille. Samaan luokkaan kuuluu Vinhuvuudin hallituksen menettely, se, kun myi suuret määrät takavarikoitua väkiviinaa hallituksen virkailijan välityksellä näiden ystäville ja tuttaville suurimmaksi osaksi perusteettoman huokealla hinnalla, kuten muudan ruotsikkoporvarien lehti myöhemmin huomautti. Ja tätä salakauppaansa tuttavan hinnalla harjoitti hallitus kieltolain maassa mutta tällaista mitään karttamatonta etuilua harjoitettiin hallituksessa taikka sen ystävällisellä avustuksella muissakin muodoissa. Mielenkiintoaan vailla ei ole sekään seikka, että sisällissodan jälkeisen hallituksen päällikkönä syksyllä 1918 ja keväällä 1919 oli henkilö, joka samalla oli maan suurimman yksityispankin päällikkö, minkä pankin voitto sisällissodan vuotena, jolloin työläisten kapinallaan sanottiin lamauttaneen koko maan talouselämän teki 50 prosenttia pääomasta, kun sen sijaan yksityispankkien vuosivoitto edellisenä loistavana rauhallisena huijausvuotena teki vain 22,3 prosentti. Edellisten kanssa yritti vaatimattomalla tavalla kilpailla myös metsähallituksen jäsenet, joiden paljastettiin valtion metsiä hoitaessaan suosineen yksityisiä yhtiöitä, eniten syypäitä lienevät olleet metsähallituksen päällikkö ja muudan jäsen, joka tästä uutteruudestaan palkittiin maaherran arvolla. Sanalla sanoen oli korruptioni aivan yleinen ylemmissä instansseissa, kauppa- ja teollisuuskomissionista esimerkiksi sai kuka tahansa tuontilupia, kunhan vain jaksoi maksaa, ja tätä keinoa käytettiinkin kauan ja yleiseen. Tällä rikollisella tavalla hankitulla lisenssillä oli vielä laillisen lisensin rinnalla se etu, ettei sen omistajan tarvinnut myydessään täten tuottamiaan tavaroita noudattaa komissionin määräämiä hintoja. Lahjusten määrän sanottiin tässä tapauksessa nousseen kymmeniin miljooniin ja sittenkin kauppa kannatti. Elintarveministeriö piti yllä paitsi päällikköään kokonaista keinottelijalaumaa, minkä välityksellä se hankki tarvikkeita ja elintarpeita kansalle, josta puolet söi pettua. Täten osti elintarvehallitus muun muassa Chevreauks nahkaa, minkä ostohinta oli 36 markkaa neljöjalka, mutta myyntihinta sittenmin vain 6 markkaa jalka, sikuria 40 markalla kilo, myyntihinta 12 markkaa, hapankaalia 530 000 kiloa A1 25, myyntihinta 30 penniä. Soppajuuria suunnilleen sama määrää 8, myyntihinta 1,50, häränlihasta maksettiin kilolta 12,50 mutta saatiin myytäessä vain neljä, yleensä maksoi elintarveministeristö kaikesta noin viidenkertaisen hinnan, ja on. Helppo arvata, ettei valtiolta täten rosvotut kymmenet ja sadat miljoonat markat joutuneet yksin omaan kulasien taskuihin. Ja jos turmelus oli vallalla itse elintarvehallituksessa, niin miksi ihmetellä, jos alemmissa instansseissa pyrittiin vähäisten voimien avulla seuraamaan ylimmän esimerkkiä nälänhädän torjumisessa, jos Kouvolan elintarvelautakunnan tilit olivat pahasti sekaisin, jos Kuopion elintarvelautakunnan varastoissa oli suunnattomia vajauksia. Jos eräs elintarvelautakunnan puheenjohtaja kavalsi puolen miljoonaa ja eräs toinen samoin sataisen tuhatta ja niin edelleen. Vielä vähemmän sopii ihmetellä, että kuoleman esikartanoilla liikkui viikatemiehen lisäksi myöskin varkaat. Vangituille, punaroistoillehan sai kuka tahansa valkoinen kansalainen tehdä mitä hyvänsä, työläisiä sai kiduttaa ja murhata, miksi ei siis myös olisi saanut varastaa leipää heidän suustaan ja kaikkea muuta mitä irti sai. Varkautta harjoitettiin kaikilla vankileireillä, vain ani harvoissa tapauksissa saivat tuhansien kuoleiden työläisten omaiset näiden jälkeen jättämiä tavaroita. Hämeenlinnan vankilan johtaja esimerkiksi eroitettiin kähvelystensä takia ja hänen tilalleen määrättiin toinen. Mutta ennen pitkää huomattiin, ettei tämä ollut entistä kummempi vaan oli päinvastoin paljon pitempänä ajanjaksona tehnyt itsensä syypääksi raskaisiin väärinkäytöksiin. Vastatessaan sosiaalidemokraattien nälkäleirien olosuhteita koskevaan välikyselyyn huomautti sotaministeri, ettei vankien muonitusta voitu järjestää tyydyttävästi yleisen nälänhädän takia. Mutta yleisestä nälänhädästä ei voinut johtua, ettei Suomeninnan keskitysleirillä eräänä päivänä voitu jakaa tavanmukaista 50 gramman leipäannosta mieheen sen vuoksi, että tuntemattomalla tavalla oli kadonnut 20 000 leipäannosta. Tällaisia katoamisia sattui vähin kaikkialla, vankeja kuoli kuin torakoita, mutta kuolevaisuuden syy oli yhtä kaikki siinä, että puolet kansasta söi pettua, mikä ministerikielestä tavalliseen puhekieleen muutettuna merkitsi, että vankien oli kuoltava, koska kulttuurin esitaistelijain ylimpänä intona oli huijata heidän hengellään ja kaikkien hädänalaisten ihmisten elämällä. Sillä itsepä valkokaartilaisetkin, joiden piti olla kansakunnan valioväkeä ja joiden ylistykseksi on kirjoitettu niin monia ala-arvoisia romaaneja ja vieläkin ala-arvoisempia ylistysrunoja, paikkasivat käsiään vielä sisällissodan jälkeenkin minkä ennättivät. Kuvaavana tapauksena voidaan tässä suhteessa palauttaa mieliin voikassa sattunut. Voikaan tehtaalta varastettiin sisällissodan aikana paljon tavaraa. Varkaudet tietysti pantiin muutta mutkitta punakaartilaisten tilille ja saivat monet heistä heittää henkensä nimenomaan niiden johdosta. Mutta jälkeenpäin huomattiinkin, että varkauden tekijä olikin yksi valkokaartilaisten päähenkilöistä, joka oli toiminut jopa vangittujen työläisten tuomarina ja tutkijana. Kalvolan suojeluskunnan päällikkö taas oli kavaltanut 20 000 markkaa ja vierittäkseen syyn sinne minne sen olivat kaikki muutkin valkoiset vierittäneet, ryösti, hän maantiellä itse itsensä koettaen sen jälkeen väittää, että punikit olivat hänen ryöstäneet. Armelias poliisikoira kuitenkin paljasti tämän petosyrityksen iskien hampaansa itse ryöstetyn nilkkaan. Myös poliisilaitoksessa paljastui väärinkäytöksiä. Niinpä oli Viipurin valtiollisen poliisiosaston kassassa kuulema 80 000 markan vajaus, Helsingissä taas oli muudan etsivä ylikonstaapeli käsittämättömällä tavalla kadottanut 171 000 markkaa kapinaseteleitä ja kaksi muuta etsivää kähveltäneet eräitä tuhansia ja niin edelleen. Rautateillä taas ei kukaan voinut olla varma mistään, eroitettujen punikkien tilalle oli haalattu joutilasta rikollisainesta, joka osasi puhdistaa. Yleistä turmelusta kuvaavana seikkana ei liioin ole unohdettava, että Valkoisen kieltolakimaan toisen kenttätykistörykmentin upseeristolla oli omat väkijuomavalmistuslaitteensa ja oli Elämärykmentin upseeriston keskuudessa tietysti sen mukainen. Toimitettu tutkimus ärsytti niin näiden juopottelevain upseerien kunniantuntoa, että jättivät kaikki, luvultaan 30, erohakemuksensa etupäässä sen vuoksi, että kuulusteltaessa oli tavallisilta sotamiehiltäkin tiedusteltu, mitä tiesivät asiassa. Suorastaan tragikoomillinen sen sijaan oli isänmaallista kuparikeräystä koskeva skandaali. Tehdäkseen kaikki mahdolliset palvelukset liittolaiselleen, sotaa käyvälle Saksalle, oli Suomen hallitus pannut sen hyväksi toimeen myös kuparikeräyksen. Siitä ja sen lopputuloksesta kertoi Muudan lehti toukokuussa 1919 seuraavaa viime keväänä saksalaisten saavuttua maahan ja isänmaallisen innostuksen ollessa korkeimmillaan annettiin silloisen hallituksen taholta julistus, jossa kehoitettiin kaikkia kunnon kansalaisia luovuttamaan kaikki hallussaan olevat kupariesineet Saksaan vietäväksi. Kuparien kokoileminen ja siitä johtuvat muut toimet, kuten yleensä kaikki tuottavat hommat siihen aikaan, jätettiin tuontikunnalle, jota avustivat herrasnaisjärjestöt. Tuontikunta tietysti koetti toimia tarmonsa takaa saadakseen koolle mahdollisimman paljon kupariesineitä. Ja paljon niitä kerrotaan karttuneenkin, sillä yksistään keittiöastioita kuului Helsingistä tulleen kuusi suurta huonetta täpösen täyteen. Siinä on moni perheenemäntä saanut luovuttaa kahvipannunsa ja kastrullinsa ja sen jälkeen tuntenut täyttäneensä velvollisuutensa isänmaataan ja Saksaa kohtaan. Nyt on kuitenkin käynyt selville, ettei näitä keittiöastioita syystä tai toisesta olekaan lähetetty Saksaan, vaan tuontikunta on ne joku aika sitten myynyt eräälle helsinkiläiselle romukaupalle, joka vuorostaan pienissä erin myyskentelee niitä takaisin tarvitsijoille. Minkälaisen afäärin tuontikunta näillä herkkäuskoisten ihmisten kahvipannuilla on tehnyt, ei ole tunnettua. Tästä isänmaallisesta innostuksesta puhuttaessa ei muutoin sovi unohtaa, että yhtä alttiita kuin hallitus ja kaikki kunnon kansalaiset olivat osoittamaan uskollisuuttaan Saksalle ja saksalaisille. Yhtä valmiita oltiin puolueettomassa maassa osoittamaan karkeata vihamielisyyttä Saksan vihollisille. Amerikalainen diplomaatti pidätetään tullessaan Venäjältä ja saa kiittää vain miesmäisyyttään siitä, ettei joutunut ohranan komeroihin. Helsinkiläisessä hotellissa taas toimitetaan kotitarkastus Englannin alamaisen, sir John Pallokin luona, Englannin konsuli estetään lähettämästä Schiffer sähkösanomaa hallitukselleen, ja Helsingin lähettyvillä pakotetaan Amerikan kansalainen asevoimalla lahjoittamaan talonsa suojeluskuntalaisille. Kuolleisuus vankileireillä ja nälänhätä maassa ei johtunut elintarpeiden puutteesta, vaan siitä, että valkoiset voittajat ylimmästä alimpaan löivät persoonallisesta voitonhimosta mynttiä kansankärsimyksellä ja mässäsivät. Yksistään sotaa käyvälle Saksalle lähetetyillä elintarpeilla olisi voitu torjua nälkä ja ja kortteleista ja kunniattomina sisäpolitiikassaan olivat valkoiset voittajat sitä myös ulkopolitiikassaan, kun Saksan romahdettua oli pakkokarvastelevin mielin muokata maata ympärysvalloissa, ei Suomen sisällissodan ja sen jälkeisen ajan valkoisissa vallassa oli joissa ollut yhtään ainoata, jolla olisi ollut rohkeutta myöntää kutsuneensa saksalaiset Suomeen ja sen sijaan, että turmelus valkoisten vallan aikana kiipesi aina ministerituoleille asti, eikä kukaan ajatellut kansan parasta, kuten muudan porvarislehti Hassunkurista kyllä huomautti, riittää yksi ainoa esimerkki osoittamaan millä valppaudella työtä tekevä kansa valvoi maansa parasta, kun sillä oli tilaisuus siihen. Maailmansodan aikana lainasi Suomen pankki Venäjän hallitukselle satoja miljoonia markkoja pitkän aikaa silloin jo arvottomia venäläisiä arvopapereja vastaan. Kun työläiset sitten vuonna 1917 pääsivät eduskunnan enemmistöksi, näkivät he tuossa lainahommassa piilevän äärettömän tappion vaaran Suomen valtiolle. Ja niin pakottivat he porvareiden vastustuksesta huolimatta Suomen pankin hallinnon jälleen lainatessaan Kerenskin hallitukselle suomalaista valuuttaa vaatimaan sen vastineeksi englantilaista ja amerikalaista valuuttaa. Tällä tavoin kertyi Suomen pankkiin 300 miljoonan markan arvosta Englannin ja Amerikan valuuttaa, mikä Suomen markan arvon laskettua vuoden 1919 alkuun mennessä oli kohonnut kaksinkertaiseen arvoon. Nämä varat olivat sijoitetut Englannin ja Amerikan pankkeihin ja juuri näillä varoilla, jotka Suomen pankki oli saanut työläisten huolenpidosta ja porvarien raivokkaasta vastarinnasta huolimatta, maksettiin vilja, mikä vuosien 1918-1919 välisenä talvena tuotettiin Amerikasta niin, että punaiset roistot. Vielä niin sanoaksemme haudoissaan nälkäleireillä ja maanpaossa pitivät suomen kansaa leivässä, mikäli ei valkoinen huijaus riistänyt sitä nälkäisten suista. Juuri tätä huijausta ja korruptionia vastaan nousivat taasenkin ne työläisten luottamushenkilöt, joita yhtenään viskataan vankiloihin ja joita odottaa raskaat kuritushuonetuomiot, niin että kun valkoisen Suomen kameleonttiagentit ulkomailla toitottavat punaisista väkivaltamiehistä ja valtiollisista vehkeilijöistä, niin on kysymyksessä karkea tosiasioiden vääristely millä pyritään sälyttämään oma valkoinen turmelus epäitsekkäiden, kunniallisten ja kansan parasta horjumatta katsovain työläiskansalaisten tilille. K. Katra. Luku, kokemuksia valkoisessa armeijassa. Vuosi 1918 ei poistu mielestäni. Tuon vuoden kokemuksien verinen huurta on painunut syvimpään kammioon. Tammikuussa, hiukan ennen luokkasodan alkua, poistuin Helsingistä syntymäpitäjäni Pielavedelle valkoiset pääsivät siellä valtaan ja siksi piileskelin kauan. Poliisivoimalla etsittiin kaikkia piilossa olevia miehiä ja löydetyt vietiin valkoisen esikunnan eteen. Siellä kuulusteltiin ja tutkittiin ja pelotteluiden uhalla pakotettiin liittymään suojeluskuntaan. Niskottelevat ainekset luvattiin lähettää kuumimpaan verilöylyyn. Meitä epärehellisiä ja tottelemat omia olikin 76 miestä. Huhtikuun kirkkaan aamun sarastaessa lähdettiin meitä uppiniskaisia pakkoottolaisia viemään Kuopioon. Eivät kuuluneet valkoisten soittokuntien sävelet, kuten kuuliaisille ja tottelevaisille, niiden lähtiessä taistelemaan punaisten puolella olevia työläisiä vastaan. Meille sen sijaan sanottiin, että kyllä vielä tottelette, sillä viimeinen matka on edessä. Saavuttuamme Kuopioon annettiin heti ylle suojelijan, puku ja tarvittavat välineet ja niin olimme valkoisen Suomen sotilaita. Tampereella olivat ankarat ja viimeiset taistelut käynnissä. Sinne lähdettiin meitäkin viemään. Asemalla oli juna valmiina ja sinne johtivat päälliköt kokoonhaalittuja uppiniskaisia poikia. Meidät sullottiin vaunuihin kuin teuraskarjaa mustatakkinen saapui raamattuineen jakelemaan siunaustaan, jolle suljimme korvamme. Lähtöaika tuli, juna vihelsi ja moni työläisneitonen heilutti liinaansa jäähyvästiksi, kurjimmalleen. Junan saavuttua Tampereelle olivat taistelut jo päättyneet. Vuorokauden saimme olla lukittujen vaunujen sisällä ilman ruokaa. Pienistä ikkunaluukuista saimme ilmaa. Luukuista katselimme myös vuorotellen hävityksen maailmaa ruumiita oli pitkin asemasiltaa ja joka paikassa minne silmä kantoi. Kuolon kurja valkoinen maailma oli silmiemme edessä. Aamulla vasta avattiin suljettujen vaunujen ovet ja Mannerheim tuli upseereineen katselmukselle. Tervehdykseksi kysyy hän mitä ajattelette pojat, kun olemme voittaneet punaiset hirmumurhaajat. Kaikkialla on hiljaista. Ei ainoastakaan vaunusta kuulunut vastausta verikenraalin tervehdykseen. Asemalta vietiin meidät hyppösen kenkätehtaalle, jossa annettiin palanen leipää, silliä ja mädäntyneitä perunoita. Hetken levättyämme ilmoitettiin, että kello 12 on kaikkien oltava valmiina vietäväksi kaupunkia puhdistamaan. Määrätyn ajan kuluttua saapui upseerit, komentaen ulos. Menimme kauppatorille. Kuormahevosia seisoi pitkin toria ja niiden avulla ryhdyimme korjaamaan ruumiita, joita oli läjässä niin kuin halkoja toisen toisensa perään nostimme niitä kuormalle ja veimme pois. Sorakuoppaan ne kaadoimme. Punaiset vangit saivat kaivaa kuopan niin itseään kuin vankitovereitaankin varten. Valkoinen murhaaja huitoi kiväärillä ja ruoskalla murheen ja nälän näännyttämään kuopan kaivaja. Sinne painuivat maan peittoon sadat työväen taistelijat. Katkerat kyyneleet valuivat monen poskipäille. Viikon saimme olla Tampereella puhdistusarmeijassa, kunnes Mannerheimin teurastusraivon uhrit saatiin kätketyksi maan multaan. Sen jälkeen vietiin Lappeenrantaan tykkiväkeen. Siellä vietetyt seitsemän pitkää kuukautta olivat kuin oloa haudan syvyydessä. Saksan ja Ruotsin urhot olivat kaikkialla komentajina. Punavangeilla oli täytetty joka paikka. Jokainen kasarmihökkeli oli niitä täynnä. Siellä virui moni neitonenkin ja äiti rintalapsensa kanssa odotellen tuomiotaan nälän ja kurjimman puutteen keskellä. Ja joka päivä tuotiin lisää punaisia naisia ja miehiä tuomiotaan odottamaan. Kaamain hetki oli illalla kello yhdeksän aikaan, jolloin hiekkapenkereelle vietiin telotettavia. Illan hiljaisuudessa saattoi kuulla tuskan ja murheen valituksen ja kiväärin joka toi ikuisen unen monelle urhoolliselle ja rehelliselle miehelle ja naiselle. Entinen valkoinen Suomen luokkasota ja Amerikan suomalaiset Luku Suomen luokkasodan vaikutus Amerikaan Suurella mielenkiinnolla Amerikan suomalaiset seurasivat Suomen työväenluokan kohtaloa maailmansodan aikana. Koko sotaajan tiedot olivat niukat. Pienimmätkin tiedot ahmaistiin. Useasti nielaistiin pureksimatta. Venäjän vallankumouksen puhkeaminen oli omiaan antamaan lisäkiehotinta Suomen asioitten seuraamiseen. Yleisesti odotettiin Suomessakin tapahtuvan jotain. Oltiinhan niin paljon kuultu Suomen työväenliikkeen saavutuksista parlamentaarisella alalla. Itsestään selvänä pidettiin, että Venäjän vallankumous antaisi Suomen työväestölle merkin lopulliseen vallanottoon. Tuli bolseviikinen kumous Venäjällä. Innostuttiin. Ihmeteltiin, kun Suomesta ei vieläkään kuulu erikoisempaa. Sullakkoviestit jo panivat sydämen sykähtelemään. Jopas alkaa. Eipä alkanutkaan, jäätiin odottamaan. Tulipa vihdoin hajaviestejä luokkasodan alkamisesta. Tiedot olivat puutteellisia, ristiriitaisia. Selviönä kuitenkin oli, että nyt aletaan Suomessakin nostaa työläisten valtaa. Amerikan suomalainen työväestö yleensä oli innostunut. Suomalaisten lehtien tilaajamäärä kohosi, haalitoiminta vilkastui. Oli ikään kuin herännäisyyden aikaa. Eipä tietenkään paljoakaan ymmärretty luokkasodan luonteesta. Ei ollut meillä selvillä oppi köyhällistön diktatuurista. Jännittyneenä vain seurattiin tapahtumain kulkua. Muistettiin Suomen työväestön aikaisempia saavutuksia ja siksi tuntui niin selvältä se, että kyllä Suomen työväestö pärjää voittaa pikemminkin epäiltiin Venäjän kumouksen kohtaloa. Siellä, kun oli paljon takapajuisempaa kuin Suomessa. Suomen asioiden toimisto perustetaan. Suomen vallankumoushallitukselta saapui pyyntö, että toveri Santeri Nuorteva ryhtyisi sen edustajaksi Amerikaan. Toveri Nuorteva ottikin toimen vastaan. Toveripiireissä keskusteltiin asiasta ja tultiin siihen tulokseen, että tällainen edustus oli välttämätöntä suomalainen sosialistijärjestö ryhtyi avustamaan toimiston rahastamista. Erikoinen Suomen asiain komitea nimitettiin avustamaan toveri nuortevan toimintaa. Tähän komiteaan kuuluivat F. J. Syrjälä, V. Annala, P. Halko, T. Viitala ja Y. Halonen. Nuortevan toimiston kautta onnistuttiin tekemään hämmästyttävän paljon julkisuustyötä Suomen luokkasodan puolesta amerikkalainen sanomalehdistö julkaisi enemmän Suomea koskevia kirjoituksia kuin tuskin koskaan ennemmin tai myöhemmin. Joukkokokouksia järjestettiin. Luonnollisesti Suomen edustajana nuorteva joutui myös suuresti raivaamaan tietä punaiselle diplomatialle. Juuri kun Suomen kumoustapahtumat olivat antaneet Amerikan suomalaiselle työväenliikeelle voimakkaimman sysäyksen, alkoi hiljalleen saapua hajanaisia viestejä Suomen punajoukkojen tappioista. Ensi alussa ei saatu mitään varmoja tietoja. Tietoyhteyttä Suomen kanssa ei ollut. Saksalaisten maihin noususta tuli joitain tietoja. Nämä tiedot kuitenkin osoittivat, että Suomen työväkeä vastassa olikin jo kansainvälinen vastavallankumousrintama. Saksalaisten sotajoukkojen Suomeen tulo oli omiaan osoittamaan vallankumoustietoisuutemme suppeutta erin osa meistä alkoi käsittää, että vallankumous ei olekaan vain Suomen tai jonkun muun maan yksityisasia, vaan kansainvälinen kysymys. Maailmanvallankumous alkoi muodostua selvemmäksi kysymykseksi. Kiintoisuus Venäjän bolseviikien kumoukseen tuli syvällisemmäksi. Toimiston työala laajenee. Nuortevan toimiston toiminnassa kuvastuu luokkasodan vaiheiden kehitys. Niin pian, kun alkoi saapua viestejä Suomen vallankumouksen tappiosta, alkoi toimisto kiinnittää yhä suurempaa huomiota Venäjän vallankumoukseen. Suomen kysymys yhdistyi Venäjän vallankumoukseen. Heinäkuussa 1918 piti Suomen asiain kokouksen neuvotellen toimiston työstä. Komitea antoi lausunnon, jossa muun muassa sanotaan. Ehkä surin osa nuortevan toimiston työstä on viime aikoina kohdistunut Venäjän vallankumouksen turvaamiseksi, sikäli kuin sitä tältä päin on voitu tehdä. Venäjän vallankumouksen elämä, nuortevan käsityksen mukaan, minkä komitea myös tunnustaa, on elinehto Suomen työväenliikkeelle. Siksipä komitea esittikin suomalaisen sosialistijärjestön toimeenpanevalle komitealle, että elokuun ensimmäinen päivästä lähtien toimeenpaneva komitea myöntäisi toimiston avustamiseksi 500 dollaria kuukaudessa ja sen lisäksi sellaiset erät, mitkä Kanadan järjestöiltä mahdollisesti tulevat korvaukseksi ja tunnustukseksi sille työlle, mitä toimisto suorittaa. Valkoinen terrori. Suoranaisten tietojen puutteessa kesti pitkän aikaa ennen kuin Suomen luokkasodan tappiosta ja sitä seuranneesta valkoterrorista saatiin lähempiä tietoja. Kiertoteitse ja ulkolaisten lehtien kautta päästiin kuitenkin selville siitä kauhistuttavasta valkoterrorista, mikä Suomessa oli käynnissä. Amerikan suomalainen työväestö teki parhaansa herättääkseen yleistä mielipidettä Suomen lahtarivaltaa vastaan. Pidettiin kokouksia julaistiin päätöslauselmia amerikalaisissa lehdissä. Tässä työssä nuortevan toimisto oli ansiokkaana apuna. Valkoterrori ja luokkasodan tappio vaikuttivat osaan työläisistä lamaannuttavasti. Toiselta puolen kuitenkin alettiin yhä selvemmin käsittämään vallankumousta. Aletaan pohtia valtiokysymystä, proletariaatin diktatuuria ja niin edelleen. Tästä vähinerin kristalloituu suunnat. Työväenliike vasemmistuu. Suomen ja Venäjän vallankumouksien kokemukset opettivat paljon. Ne vallankumouksellistuttivat suomalaista työväenliikettä. Selventymisprosessi alkoi tapahtua. Raivaaja asettui luokkasodan alussa sen kannattajaksi. Tuki Venäjänkin kumousta. Luokkasodan jälkeenkin antoi vielä tukeaan jonkun aikaa. Edellä mainitun lausunnon allekirjoittaneiden enemmistö on nykyisin päänoskelaisia, mutta vielä silloin he tunnustivat Venäjän kumouksen elämän olevan Suomenkin työväenliikkeen elinehdon. Joukkojen painostus oli niin voimakasta, että raivaaja ei muuta kantaa uskaltanut silloin ottaa. Miljoonamarkan rahasto Suomen työväenliikkeelle sai yleisen kannatuksen. Väinerin kumoustapahtumien opetuksien alkaessa vaikuttaa ja pelkän innostuksen hälvetessä alkaa tapahtua vasemmistolaistumista ja oikeistolaistumista. Raivaaja alkaa puhua yhä selvemmin bolshevikikumousta vastaan. Jos syksyllä se antaa vastavallankumouksellisia arvosteluja Venäjän vallankumouksesta ja Venäjällä olevien suomalaisten kommunistien toiminnasta. Linjoittuminen tulee yhä selvemmäksi. Lopulta tapahtui puoluehajaannus. Joukkojen valtava enemmistö oppi Suomen luokkasotatapahtumista, ei lamaantunut. Pusertaa innostusta, tarmoa Venäjän vallankumouksesta. Pieni osa jää raivaajan taakse. Lehti kehittyy yhä vastavallankumouksellisemmaksi. Suomen luokkasota katkerine kokemuksineen antoi Bolseviikista opetusta Amerikankin suomalaiselle työväestölle. Ei tietenkään niin kirkkaasti ja selvästi kuin niille, jotka näissä kärsimyksissä ja taisteluissa itse suoranaisesti olivat mukana. Ilman Suomen luokkasotaa ei Amerikan suomalainen työväestö olisi oppinut vallankumousliikettä ja kommunistisen puolueen tarpeellisuutta ymmärtämään niinkään suuressa määrässä kuin mitä se nykyisin tämän käsittää. Antakoon Suomen luokkasodan muisto meille entistä suurempaa pyrkimystä, ei ainoastaan ymmärtämään kommunistista liikettä, vaan myöskin toimimaan sen hyväksi. YH. Luku, interventionin kulissien takaa. Keväällä 1918 Amerikan Yhdysvallat yhtyivät maailmansotaan. Siitä lähtien sodan loppuun asti oli Yhdysvaltain pääkaupunki Washington maailman politiikan keskipisteenä. Ei silti, että Amerikan politikoitsijat olisivat olleet erittäin taitavia tai tietorikkaita maailmanpolitiikan alalla. Pikemmin päinvastoin. Kansallisesti itsekylläisenä ja maailmansotaan asti verrattain eristyneenä taloudellisestikin Amerika ei ollut kasvattanut maailmanpolitikoitsijoita. Sen valtiomiehet vain hämärästi tiesivät mitä mikin paikka valtio tahi kansa Euroopassa edusti. Mutta olihan Amerikalla rikkauksia, ja liittolaisilta olivat varat ehtyneet, olihan valtavasti kasvanut Amerikan teollisuus ja suunnattomasti sen elintarvevarastot. Kaikki tämä määräsi Yhdysvaltojen aseman. Washingtoniin keskittyivät kaikki maailman politiikan langat. Niitä kyllä nyttiin Lontoosta ja Pariisista päin, mutta näytti siltä kuin Amerikassa ratkaisu tapahtuisi. Amerika oli lähtenyt sotaan suurin elein ja suurin sanoin. Amerikan päämies, presidentti Wilson oli julistanut sodan taisteluksi maailman turvaamiseksi kansanvallan asialle ja sodan tärkeimmäksi tehtäväksi kansanvallan suurimman vihollisen, Saksan militarismin nujertamisen. Sitten uudelleen järjestettäisiin maailma kansojen itsemääräämisoikeuden, vapauden, kansanvallan ja jos minkäkin jalon periaatteen pohjalla. Vuosinten pian muodostui mekaksi, jonne lähtivät tukea pyytämään, intrigoimaan, vaatimuksiaan, pyyteitään ja harrastuksiaan esittämään jos minkälaisten suurvaltojen, pikkuvaltioiden ja valtioiksi pyrkivien ryhmien asiamiehet. Venäjän vallankumous lisäsi niiden lukumäärää entisestä Venäjän keisarivallasta eronneiden ja eroon pyrkivien kansallisuuksien edustajat, mikä suuremmalla mikä pienemmällä menestyksellä, yrittivät saada asiansa kuulluksi profeetta Wilsonin hovissa. Syksyllä 1917 alkaen sekaantui monikieliseen kööriin suomalainenkin sana. Svinhuvuudin hallituksen edustajat Reuter ja Innaatius ilmestyivät Washingtoniin hakemaan tunnustusta mutta heidän hallituksensa kaatui tammikuussa 1918 ja helmikuussa ilmestyi näyttämölle Suomen kansanvaltuuskunnan edustaja. Se asiallisesti merkitsi myös lokakuun vallankumouksen voimien esiintymistä, sillä Suomen kansanvaltuuskunta avoimesti ilmoitti solidarisuutensa proletaarisen suurvallan kanssa. Kunkin edustajan menestysmahdollisuudet Washingtonissa riippui hänen suhtautumisestaan keskenään sotiviin valtoihin. Niin oli asianlaita vuoteen 1919 asti. Mutta kun lokakuun vallankumous toi uuden valtiomahdin, joka oli tähdätty kaikkia imperialisteja vastaan, niin määrääväksi tuli jokaisen asiakkaan suhde tähän kolmanteen tekijään. Suomen lahtarien edustajat Amerikassa vuonna 1917 ja alkupuolella 1918 eivät voineet asiansa hyväksi saada suuria aikaan. Olivathan he siksi ilmeisesti Saksan keisarivallan käskyläisiä. Vasta sen jälkeen, kun Suomen porvarit surmaamalla kymmeniä tuhansia työläisiä eittämättömästi todistivat, että he ensitilassa ovat kapitalistisen järjestelmän uskollisia vahtikoiria, ja mitä muuhun politiikkaan tulee, niin ovat he sen porvarin puolella, joka näyttää voimakkaammalta vasta silloin Amerikan porvari näki hyväksi makeasti hymyillä Suomen lahtarille ja laskea hänet tallustelemaan verisissä pieksuissaan muiden tunnustettujen diplomaattien joukossa. Kesti kuitenkin moniaita kuukausia ennen kuin tämä kaikki kävi selväksi, ja niinpä joutui Suomen proletaarihallituskin jonkun ajan edustetuksi Washingtonin valtapiireissä, astuen ensimmäisiä askeleita proletaarisen diplomatian tiellä ja yrittäen solmita suhteita Amerikan hallituksen kanssa tukeakseen Suomen proletariaatin taistelua. Ja moniaitten kuukausien aikana yritti Amerikan porvari tunnustella, eikö voisi jollakin tavalla käyttää Suomen köyhälistön taistelua imperialistien vehkeilyjen hyväksi. Kun Suomen kansanvaltuuskunnan historia joskus tulee yksityiskohtaisesti kirjoitetuksi, pitänee antaa vaatimaton sija siinä senkin työn kuvaamiselle, mikä Amerikassa tehtiin yritettäessä ensi kerran maailmassa muodostaa suhteita kapitalistisen valtion ja proletaarisen valtion välillä. Tämän kirjoituksen tarkoitus ei ole tuon historian kirjoittaminen. Tahdon tässä kuvata vain sen, kuinka Amerikan imperialistit yrittivät käyttää Suomenkin työläisten taistelua omaksi edukseen ja maailman työläisten valtaa vastaan. Suomen kansanvaltuuskunnan edustus Amerikassa alkoi toimintansa, mikäli konstin taisi noudattaen kaikkia muodollisuuksia. Se pyrki saamaan punaiselle Suomelle Amerikan virallisen tunnustuksen. Mutta se ei ollut pääasia. Tärkeintä sillä oli saada aikaan taloudellisia suhteita, ennen kaikkea saada ostetuksi Amerikasta elintarpeita Suomen taisteleville raatajajoukoille. Aineelliset edellytykset siihen olivat tosin heikonlaiset, Suomen kansanvaltuuskunta ei voinut lähettää edustajalleen elintarveostoksia varten mitään varoja, eikä edes ohjeita siitä, mistä pitäisi varoja hankkia vasta jäljestäpäin sain tietää, että Amerikan pankeissa oli suuria summia Suomen valtion varoja, jotka oli lähetetty sinne jo tokoin hallituksen aikana elintarpeiden ostoa varten, ja asetin ne takavarikkoon. Mutta ensi kiireessä ei ollut aikaa ajatella, mistä saisin varoja viljaostoja varten. Oli tärkeintä saada ne osto- ja myyntiluvut, joita ilman ei kauppias olisi myynyt tavaroita Suomeen lähetettäväksi. Vientilupia annettiin vain sellaisissa tapauksissa, missä Yhdysvaltain hallitus oli vakuutettu, että niitä ei käytettäisi vihollisvaltojen hyväksi. Täytyy sen vuoksi vetää esille kaikki argumentit, jotka osoittivat Suomen kansanvaltuuskunnan ja saksalaisten pyyteiden välisen ristiriidan piti niissä oloissa ja silloisessa mittakaavassa noudattaa Leninin linjaa, että voiton saavutettuaan on köyhälistövallan kapitalistivaltioiden sitä ympäröidessä, pysyttävä pystyssä ja hankittava etuja käyttäen hyväkseen imperialistien keskinäisiä ristiriitoja. Mutta tällaisessa pelissä on aina vaara olemassa, että antaa pirulle pikkusormensa, josta vetäen hän kaappaa koko käden. Oli tärkeää valvoa, ettei porvari hieroessaan kauppoja pienen työläisvallan kanssa pääsisi toteuttamaan samaa linjaa päinvastaisessa mielessä, saattamaan tuon pienen vallan palvelemaan porvarien luokkapyyteitä, tekemään sen aseeksi luokkaveljään vastaan. Se peli onnistui imperialisteille tsekkoslovakilaisten työtä tekevien joukkojen eräiseen osaan nähden, osaksi Ukrainassa, ja Kruusian menševikkien johdolla osa kaukaasialaisia raatajia kietoutui tähän loukkoon. Suomalaisia joukkoina siihen ei saatu. Mutta löytyi löyhäpäisiä suomalaistenkin työläisjohtajien keskuudessa, jotka siihen peliin menivät. Ja alun tällaiselle petturuudelle pani Oskari Tokoi. Hänelle kuuluu sija niiden työväenjohtajien joukossa, jotka likinäköisessä pikkuporvarillisuudessaan olivat valmiit jo vuonna 1918 viemään Suomen vertavuotavan köyhälistön luokkapetturuuden tielle maailman proletariaatin nousevaa valtaa vastaan. Suomessa äskettäin ilmestyneessä Murmannin legiona kirjassaan eräs O itkonen tekee kaikki voitavansa puhdistaakseen O tokoita vallankumouksen petturin leimasta mutta tämä leima erottamattomasti jäi häneen silloin, kun hän vuonna 1918 pakeni neuvosto valta-alueelta ilmestyäkseen näyttämölle Arkangelissa brittiläisenä Everstinä ja brittiläisten agenttina viekotellakseen suomalaisia työläisiä esittämään samanlaista kurjaa osaa, minkä ottivat suorittaakseen tsekkoslovakkilaiset legionat. Itkonen uskottelee, että Tokoin hommien tarkoituksena Arkeangelissä ja Muurmanin rintamalla oli vain liittolaisten avun etsiminen Suomen työläisarmeijalle Saksan imperialismin asiata ajavia Suomen lahtareita vastaan. Hän kutsuu Tokoita suureksi valtiomieheksi ja eritoten painostaa, että Tokoi muka jyrkästi vaati, että suomalaisia ei käytettäisi neuvostovaltaa vastaan. Tällainen kuva Tokoin toiminnasta on väärä on historiallisesti todistettavissa, että Tokoi antoi käyttää itseänsä samalla tavalla kuin Tsekkoslovakian valkoiset. Korkeintaan voisivat Tokoi ja Tsekkoslovakian johtajat puolustuksekseen tekopyhästi sanoa, että he eivät kernaasti menneet Neuvostovenäjän pyövelien joukkoon, vaan että heidät siihen saatiin olosuhteiden pakosta. Se olisi puolustusta, joka petturuuden syytökseen vielä lisäisi syytöksen selkärannattomuudesta. Se ei kohottane heidän kunniataan. Tosiasia on, että liittolaiset etsiessään pohjaa, jonka perusteella voisivat lähteä aseelliseen toimintaan neuvostovaltaa vastaan, yrittivät muodostaa suomalaisistakin työläisistä aseistetun voiman Venäjän proletariaattia vastaan. Ja tässä aikeessa he saivat suoranaista apua Oskaritokoilta. Kun kaikki tiedot Venäjältä pidätettiin englantilaisen ja amerikalaisen sotasensuurin toimesta, niin me Amerikassa emme hyvään aikaan tietäneet mitään Suomen vallankumouksellisten vaiheista ja probleemeista heidän Venäjälle siirryttyään. Tiedot saapuivat Amerikaan monta kuukautta myöhästyneinä. Kesäkuussa sain tietää Amerikan palanneelta Amerikan punaisen ristin Venäjän edustajalta, Raymond Robbinsilta, että hänellä oli ollut neuvotteluja eräitten Suomen kansanvaltuuskunnan jäsenten kanssa siitä, voisivatko liittolaiset tukea Suomen työläisten taistelua saksalaissuomalaista valtaa vastaan. Raymond Robbins itse ajoi sekä Venäjällä ollessaan että Amerikaan palattuaan sitä kantaa, että Amerikan pitäisi tunnustaa neuvostovenäjä ja auttaa sitä taistelussa hyökkäävää Saksan imperialismia vastaan. Hän uskoi myöskin, että Amerika suostuisi Suomen työläistenkin kanssa toimimaan saksalaista imperialismia vastaan. Hän lienee antanut siihen suuntaan meneviä lupauksia luonaan käyneille kansanvaltuskunnan jäsenille, joiden joukossa oli muun muassa Tokoi. Siinä tilaisuudessa tietenkään ei ollut, eikä voinut olla, puhetta mistään muusta kuin että tällainen apu otettaisiin ehdolla, että liittolaiset tunnustaisivat neuvostohallituksen. Raymond Robbins itse jyrkästi vastusti kaikkia pyrkimyksiä vastavallankumouksellisen toiminnan järjestämiseksi liittolaisten toimesta. Sopinee tässä huomauttaa, että ennen Brest-Litovskin rauhan allekirjoittamista toveri Lenin oli neuvotellut Raymond Robbinsin kanssa amerikalaisten avusta Saksan keisarivaltaa vastaan. Toveri Lenin kylläkään ei luottanut siihen, että liittolaiset tulisivat menettelemään Raymond Robinsin tuumailujen mukaisesti ja johti neuvostovallan politiikkaa pitäen silmällä, että liittolaisille ei maailmansodan vielä raivotessakaan ole taistelu keisarisaksaa vastaan tärkeämmällä paikalla kuin vihamielisyytensä proletaarien tasavaltaa kohtaan mutta hän ei katsonut periaatteellisesti mahdottomaksi tilapäistä yhteistoimintaa liittolaisten kanssa siinä tapauksessa, että vastoin otaksumia he todella suostuisivat Raymond Robinsin esitykseen. Mutta Raymond Robinsin linjalle tekivät hänen ylempänsä pikaisen lopun. Jos Raymond Robbins toimi vilpittömässä mielessä yrittäessään aikaansaada sopimuksen liittolaisten ja neuvostovallan välillä, niin jo hänen päällikkönsä Amerikan lähettiläs Frances, joka sillä välillä oli karannut Vologdaan, otti toisen kannan asiassa. Hän vastusti jyrkästi neuvostovenäjän tunnustamista ja oli ilmeisesti jo silloin hyvästi mukana Venäjän vastavallankumouksellisten voimien avustamisessa asioiden kulku osoittikin, mitä politiikkaa Frances muiden liittolaislähettilästen kanssa kannatti. Heidän johdollaan alkoi suoranainen sekaantuminen Venäjän asioihin ja avun antaminen vastavallankumouksellisille aineksille sekä sellaisten aineisten järjestäminen. Kun tämä oli selvää, niin juuripa silloin Tokoi poltti kaikki sillat takanaan, lähti liittolaisten leiriin ja lähtiessään heitti parjaussylen kuolemasta ja elämästä taistelevien luokkavälien silmille. Liittolaisten vastavallankumouksellinen toiminta kulki silloin kahta linjaa myöten. Toinen linja oli Eserien, Savinkovilaisten yllyttäminen kapinoihin ja terroristisiin tekoihin. Eserien kapina Moskovassa ja Jaroslavissa kesällä 1918 oli yksi ilmiö siitä. Siihenkin eräs SR Popov yritti sotkea komennuksessaan olevia suomalaisia puna-armeijalaisia, jotka kielen taitamatomina eivät ymmärtäneet, mihin heitä vietiin, mutta saatuaan selville, mihin olivat joutuneet, inholla käänsivät selkänsä pettureille. Sekkoslovakkien järjestäminen oli toinen linja. Tähän linjaan sisältyi myöskin yritys käyttää Pohjois-Venäjällä olevia suomalaisia työläisjoukkoja samaan tarkoitukseen. Se, että tämä aie epäonnistui, ei suinkaan ollut Tokoin ansio. Tokoi ja hänen mukanaan sitten virolaisen ohranan palvelukseen mennyt vesli ilmeisesti edistivät sitä. Tämän pelintäydellinen historia tulee kirjoitetuksi vasta silloin, kun maailman proletariaatin käsissä on kaikki liittolaisohranojen salaiset arkistot. Ne tulevat selvästi osoittamaan, kuinka sellaiset sosiaalidemokratiset johtajat, kuin nykyinen Tsekkoslovakian presidentti Massarik ynnä muut tsekkoslovakilaiset sosiaalidemokratit, sekä suomalaisten sosiaalidemokratien taholta ainakin Tokoi ja Vesli vastustamattomasti luisuivat Katalan pelin kätyreiksi. Massarik oli käynyt Venäjällä tammikuun aikana ja neuvotellut Leninin ja Trotskin kanssa tsekkoslovakilaisten sotavankien kuljettamisesta pois Venäjältä länsirintamalle. Neuvostohallitus suostui auttamaan heitä tässä. Sovittiin heidän lähettämisestään murmaniin, jopa oli kysymys heidän käyttämisestään Suomen lahtareita vastaan. Sittemmin Massarik läksi Ranskaan neuvotellakseen sekkoslovakkien käyttämisestä länsirintamalla. On vaikea sanoa missä kohdassa Massarik myi itsensä liittolaisten pyövelirengiksi neuvostovenäjää vastaan. Tosiasia on, että kun hän huhtikuussa 1918 tuli Amerikaan kauppoja jatkamaan, niin silloin jo oli valmistumassa sopimus liittolaisten ja tsekkoslovakkien välillä heidän käyttämisestään neuvostovaltaa vastaan ei ole epäilystäkään siitä, etteikö aiottu käyttää neuvostovallan lupausta viedä tsekkoslovakit Muurmanin kautta pois Venäjältä siten, että Muurmanilla he yhtyisivät siihen mennessä sinne saapuviin liittolaisjoukkoihin. Tarkoitus oli samaan tehtävään käyttää myös Muurmanin suomalaista legionaa ja aloittaa suurhyökkäys pohjoisesta käsin Leningradia vastaan. Toukokuusta lähtien me aloimme Amerikassa kuulla huolestuttavia huhuja, että tsekkoslovakit esiintyvät Venäjällä vastavallankumouksen tien raivaajina. Neuvostohallitus, saatuan vihja liittolaisten aikeista Murmanissa, kielsi tsekkoslovakeja sinne lähettämästä, mutta soi heille mahdollisuuden lähteä pois muita teitä, määrätyillä ehdoilla, luovutettuaan aseensa ja niin edelleen on tunnettua kuinka nämä kavalasti pettivät heille osoitetun luottamuksen ja tulivat vastavallankumouksellisten voimien tärkeimmäksi turvaksi. Kuultuamme huhuja tästä me Amerikassa päätimme ryhtyä vastatoimintaan. Järjestimme kokouksia Amerikassa olevien tsekkoslovakilaistyöläisten kanssa, joista useat tuhannet lukeutuivat Amerikan sosialistipuolueeseen. Selitimme heille sen kurjan osan, mitä heidän heimolaisensa suorittivat Venäjällä, ja vaadimme, että he yhtyisivät painostamaan Amerikan silloin toimivaa Tsekkoslovakian kansalliskomitea luopumaan tästä politiikasta. Tämän suuntaisiin kokouspäätöksiin vastasi kansalliskomitea, että tsekkoslovakilaisten sotavankien aikomus ei ole sekaantua neuvostovenäjän asioihin, he mukavain tahtovat nopeasti poistua Venäjän alueelta länsirintamille. Liittolaisten kanssa ei ole muka mistään muusta sovittu. Nämä vakuuttelut kuitenkin osoittautuivat törkeiksi valheiksi. Kesäkuun lopulla 1918 kävin Suomen kansanvaltuuskunnan edustuksen sihteerin toveri Harold Kellokin kanssa puhuttelemassa silloin New Yorkissa olevaa nykyistä Tsekkoslovakian presidenttiä Massarykia tästä asiasta. Massarik ensin tiukasti väitti, että hän, enempää kuin kansalliskomiteakaan, ei ole missään tekemisissä vastavallankumouksellisten voimien kanssa Venäjällä. Hän näytti meille suuren määrän dokumentteja, kirjeenvaihtoa hänen ja Ranskan ulkoasiain ministerin Pinsotin sekä Lloyd Georgin kanssa. Niistä piti käydä ilmi, että Massarik puolusti Neuvosto-Venäjän tunnustamista ja yhteistoimintaa liittolaisten ja neuvosto -Venäjän kanssa. Me emme kuitenkaan tyytyneet näihin selityksiin, vaan osoitimme hänelle faktoja, Tsekkoslovakkien esiintyminen Samarassa, Vladivostokissa, ynnä muualla missä he asevoimin olivat kukistaneet paikalliset neuvostoorgaanit. Osoitimme myös, että heidän johtajanaan Venäjällä on ranskalaisia kenraaleja ja agentteja. Massarik silloin ensin rupesi syyttelemään bolseviikkeja, väittäen, että selkkauksia heidän ja tsekkoslovakkien välillä syntyy muka sen vuoksi, että bolseviikit hyökkäävät heidän kimppuunsa ja estävät heitä lähtemästä maasta. Kun me torjuimme tämänkin väitteen ja osoitimme asioiden olevan aivan päinvastoin, niin Massarik alkoi hätäillä ja loppujen lopuksi kyynelsilmin rupesi valittamaan, kuinka avuttomaan asemaan joutuu vapauttaan tavoitteleva pieni kansa, jonka, päästäkseen päämääräänsä, täytyy nojautua maailman mahtaviin valtoihin ja niiltä apua saadakseen tahtomattaan tulee pakotetuksi ajamaan niiden politiikkaa. Hän myönsi mahdolliseksi, että jotkut liittolaisten edustajat Venäjällä, muka hänen tietämättään, johtavat tsekkoslovakkeja väärille teille. Sanoi itse jyrkästi vastustavansa sellaista peliä. Me emme kuitenkaan tyytyneet tällaisiin selityksiin hänen puoleltaan, vaan vaadimme kouraan tuntuvampia todistuksia hänen lojaalisuudestaan neuvosto-Venäjää kohtaan. Viimein Massarik suostui lähettämään Vladivostokiin tsekkoslovakkilaiselle komentajalle sähkösanoman, jossa kielsi tsekkoslovakkeja sekaantumasta neuvostovenäjän sisäisiin asioihin. Hän kirjoitti siinä paikan päällä sähkösenomatekstin, jonka me muutamilla pienillä korjauksilla hyväksyimme ja niin ne hyvineen jätimme tuon herran sillä kertaa rauhaan. Mutta pari kuukautta myöhemmin joutui käsimme eräs Vladivostokissa julkaistut tsekkoslovakkilainen sanomalehti, päivätty muutama päivä massarykin luona käyntimme jälkeen. Siinä todellakin oli julkaistu sähkösanoma, josta olimme sopineet, sillä pienellä muutoksella, että massarik oli lisännyt seuraavan lauseen, kuitenkin kaikissa tehtävissä ne teidän ennen kaikkea tulee alistua Venäjällä olevien liittolaisten edustajien määräykseen. Tuon arvoinen oli noskelaisuuden täysipainoisen, kunnianarvoisen edustajan sana. Liittolaisten johdon määräykset, nehän ne johtivat tsekkoslovakkien tekoja Venäjällä. Me tiedämme millaisia ne teot olivat, eikä sitä tarvitse tässä kertoa. Mutta palatkaamme tokoihin ja liittolaisten suunnitelmiin suomalaisiin nähden. Jo huhtikuusta alkaen Washingtonin valtiovirastossa käydessäni vähäväliä kerrottiin minulle, kuinka bolshevikit muka olivat myyneet Suomen vallankumouksen saksalaisille ja kuinka he näin ollen ovat yhtä suuria Suomen työläisten vihollisia kuin saksalaisetkin. Näytettiin minulle ne kuuluisat väärennetyt asiapaperit, jotka eräs hassu amerikkalainen diplomaatti Kokelas oli Venäjällä ostanut 5000 dollarilla, ja joista piti käydä ilmi, että Lenin ja Trotski olivat Saksan kenraalistaabin palkattuja asiamiehiä. Tiedusteltiin kautta rantain eikö olisi viisaampi minun luopua siitä kannasta, jonka olin alusta pitäen merkinnyt, NIM. Että Suomen kansanvaltuuskunta toimii kaikin puolin solidaarisesti neuvostovenäjän hallituksen kanssa. Sanottiin, että Suomen vallankumoukselliset johtajat olivat luopuneet Bolsheviikeistä ja katsoivat heidät vihollisikseen. On todennäköistä, että tämä oli kaikua tokoin yksityisistä kuiskailuista Amerikan edustajan kanssa. Kun en ottanut kuuleviin korviini näitä tunnusteluja, jätettiin keskustelut toistaiseksi sikseen mutta heinäkuun alussa tuli minun luokseni eräs Amerikan niin sanotun yleisen tiedotustoimiston edustaja kutsuen minut kokoukseen Mount Vernoniin, lähellä Washingtonia, heinäkuun neljäs päivä jolloin siellä Wilson pitäisi puheen ja jonne kutsuttaisiin kaikkia Venäjän vähemmistökansallisuuksien edustajia. Halusin tietää tuolta herralta, mitä siellä kokouksessa tultaisiin puhumaan ja missä mielessä Wilson käsittelisi Venäjän kysymystä. Herra vastasi, että Wilson tulisi siellä esittämään Venäjän kansalle hyvin ystävällisen kannan. Kun emme saneet tuon kannan ystävyyden laadusta sen tarkempia tietoja, niin emme lähteneet kokoukseen. Jälestäpäin tuli tiedoksi, että tuossa kokouksessa oli hierottu kauppaa Venäjän vähemmistökansallisuuksien yhteisrintamasta Bolsevikkien hallitusta vastaan. Muutama päivä sen jälkeen tulikin Wilsonin katalan tekopyhä julistus siitä, että Amerika syvästi rakastaa Venäjän kansaa, ei tahdo sen asioihin sekaantua, mutta kuitenkin lähettää Siperiaan amerikalaisia sotajoukkoja, joiden ainoana tarkoituksena on turvata tsekkoslovakkien poislähtöä Venäjältä. Näin alkoi Amerikan virallinen osanotto interventioniin Venäjällä. Sen mukana yhä pitemmälle kehittyivät juonet suomalaistenkin vetämiseksi samanlaiseen peliin, mihin oli vedetty tsekkoslovakit. Elokuussa monta kuukautta sen jälkeen, kun olin saanut lisää tietoja Venäjältä, sain odottamatta pitkän kirjeen tokoilta. Kirjeen saapumistapa oli sinänsä jo outo. Kirje tuli Washingtonista Amerikan hallituksen lähettämänä. Se oli päivätty Arkangelista Amerikaan. Ei ole kirjettä käsillä, se on myös niiden paperien joukossa, jotka Amerikan poliisi takavarikoi minulta New Yorkissa vuonna 1920. En muista tarkoin päivämäärää enkä kirjeen sanamuotoa. Mutta kirjeen yleinen sisältö on hyvin painunut mieleeni. Katsokirjoitusta, katsaus Moormanin legionaan. Se sisälsi törkeää neuvostovallan parjaamista. Siinä esiintyivät kaikki ne väitteet, joiden voimalla Amerikassa yritettiin meille uskotella, että neuvostovalta on saksalaisten kätyri ja Venäjän sekä Suomen työläisten surmaaja. Tokoi kirjeessään painostaa, että neuvostovalta on Suomen työväenluokan vihollinen ja että Suomen työväen asian pelastus on vain liittolaisissa. Ja sitten seuraa pitkä ylistysveisu liittolaisista, jonka johtopäätöksenä on se, että meidän täytyy liittolaisten varaan rakentaa tulevaisuutemme. Kirjeessä tosin ei ollut suoranaista kehotusta liittolaisten kanssa hyökätä neuvostovallan kimppuun. Se oli itse asiassa hyvin samanlainen luonteeltaan kuin se Massarykin sähkösanoman jälkikaneetti, missä hän kehoitti omiaan kaikissa asioissa alistumaan liittolaisten määräykseen, ja jonka johtopäätöksenä oli se, että tsekkoslovakeista tuli imperialistien pyövelirenkejä. Ei ole pienintäkään epäilystä siitä, että liittolaisilla oli samanlaiset aikomukset suomalaisiin nähden. Tokoi ei voi kieltää, että hän siitä tiesi ja sitä edisti. Korkeintaan hän voi, niin kuin massarik, krokodiilin kyyneleet silmissä ja pienten kansojen kohtaloa, joiden asioiden edistämisen maksuksi pitää ajaa susiluontoisten suojelijainsa politiikkaa. Ei ollut tokoin ansio, että juonesta ei mitään tullut. Murmanin legionalaiset paremmin säilyttivät proletarivaistonsa kuin tokoi ja tsekkoslovakkilaiset laumat. Kun tosiasiallisesti ruvettiin ajamaan Suomen punikkeja neuvostovaltaa vastaan, uhkasivat he kääntää pistimensä yllyttäjien vastaan ja säästivät Suomen työläiset siitä tahrasta, minkä Tokoi oli valmis heidän päällensä heittämään. Turhaan yrittää Itkonen kuvata Tokoita puhtaaksi kaikesta juonittelusta työväen valtaa vastaan. S. Nuorteva. Luku, Suomen luokkasodan vaikutus Kanadan suomalaisiin. Suomen luokkasodan syttyessä vuonna 1918 Kanadan suomalaisen työläisaineksen sydämet sykähtivät. Innostavana häämötti jo Suomen työväen voitto. Koska ei Venäjän saarismin painajainen enää ollut esteenä, niin odotettiin Suomen tilanteen helposti yhdistyvän Venäjän työväestön nousuun. Kanadassa elettiin silloin suursodan kiihkoisassa mielentilassa, jonka yhteydessä kohdistui liittolaiskiihko kaikkia niitä vastaan, jotka uskalsivat nousta vastustamaan sotaa ja tulkitsemaan tilannetta. Sodan vastustaminen tulkittiin saksalaismielisyyden ilmaisuksi. Venäjän vallankumouksen liekit olivat jo sytyttäneet luokkatietoisen työväestön mielet ja sisäinen innostus toivoisasti leimahteli työtä tekevän luokan tulevaisuuden voitosta. Näin oli jo Suomen vallankumouksen taistelujen hetkellä selvinnyt, mihin pitäisi pyrkiä. Tahdottiin olla mukana Suomen työväen taisteluissa. Tuntui niin kotoiselta, ja siksi seurattiin tapahtumien kulkua mielenkiinnolla. Kanadan suomalaisesta väestöstä, joka käsitti noin 21 000 henkeä silloin, oli enemmistö vallankumouksen puolella. Vastustavat ainekset aluksi salasivat todellisen kantansa, mutta samanaikaisesti sitä innokkaammin toimivat salakähmäisesti, pyrkien kaikkialla paikallisille viranomaisille ja työnantajille ynnä muille kantelemaan, ketkä ovat työväen hallituksen puolella, samalla vääristellen ja uskotellen, että ne ovat myöskin saksalaismielisiä. Suomen taistelujen käynnissä ollen, suursodan lopussa, kohdistettiin Kanadassa hallinnollinen vaino kaikkiin ulkomaalaisiin ja yleensä luokkataistelukannalla oleviin työläisiin. Aikaisemmin jo vuosina 1916 ja 1917 oli estetty Yhdysvaltain puolella ilmestyvät suomalaiset työväenlehdet maahan tulemasta Suomen valkoterrorin täkäläisten apurien mustan työn seurauksena. Sanomalehtiinkin suhtautumisella porvariston mustat voimat täten osoittivat, mille puolen he kuuluivat. Oli itsestäänkin selvää, että Suomen luokkatoverien taistelujen häviö tuntui vieläkin katkerammalta, kun siihen yhdistyi kanadalainen vaino sekä täkäläisten valkoisten suomalaisten aineisten provokatsioni kun Suomen porvariston luokkaterrorin mainingit ja kauhut saapuivat kiertoteitä ja lehtileikkauksina Kanadan suomalaisten työläisten tietoon toimivat täällä valkoterrorin edustajat, heittäen lokaa työläisten silmille. Erikoisella julkeudella tapahtui valheiden levittäminen heidän sanomalehtensä Kanadan uutisten kautta, joka ilmestyi Port Arthurissa. Lehti ilmestyi vuoden lopulla kaksikielisenä ja näin ollen muodostui välineeksi vääristeltyjen tietojen muokkaamiselle maan toiskieliselle sanomalehdistölle, joka oli aulis antamaan tilaa kaikelle tämän luontoiselle propagandalle. Täten ärsytettiin mielipiteet vieläkin kireämmälle. Työläisten taholta järjestettiin joukkokokouksia, joiden kautta protesteerattiin tätä valhepropagandaa vastaan ja vaadittiin, että valkoterrorin kannattajan liikkeelle panemain vääristelyjen täytyy loppua. Osoitettiin samalla, että valkoiset juuri saksalaisten junkkerikiväärien avulla murskasivat Suomen työväen hallituksen ja löivät voittoisan köyhälistön ennenkuulumattoman terrorin kautta. Kesällä vuonna 1918 heinäkuussa pidetyssä Kanadan suomalaisen sosialistijärjestön edustajakokouksessa julkaistiin seuraavan sisältöinen Suomen luokkasotaan suhtautumista käsittelevä päätöslauselma. Kanadan SS-järjestön edustajakokous, kuultuaan Suomen työväen hallituksen edustajan S-nuortevan toimintaa koskevat selostukset, toimeenpanevan komitean ja Yhdysvaltain SS-järjestön toimeen. Komitean välisen kirjeenvaihdon päättää. Yksi antaa vilpittömän tunnustuksen sille työlle, mitä sanottu toimisto on tehnyt Suomen köyhällistön asian ja vallankumousliikkeen tunnetuksi tekemiseksi ja kannatuksen hankkimiseksi sille Amerikassa. Kaksi edustajakokous käsittää, että sanotun toimiston toiminta-aikana tapahtuneet muutokset Suomessa ovat aiheuttaneet toimistolle tuntuvia vaikeuksia toimia diplomaattisessa suhteessa Suomen työläisten hallituksen asian ajamiseksi, mutta pitää kokous yhä tärkeänä Suomen työläisten katsomuksia tulkitsevan propagandan harjoittamisen Amerikassa johon ennen kaikkea tulisi sisältyä selonteko siitä kauheasta hirmuvallasta ja raasta kidutuksesta, mitä Suomen porvarit valloitus haluisen. Saksan pistimien suojassa nyt Suomen työtä tekevää luokkaa kohtaan harjoittavat. Kolme tästä syystä velvoittaa edustajakokousjärjestön toimeenpanevan komitean heti ryhtymään varoja keräämään edellä mainitun propagandan harjoittamiseksi. Ja neljä edelleen kokous päättää, että kerätyt varat lähetetään Yhdysvaltain SS-järjestön toimeen. Komitealle, joka pitäköön huolta siitä, että varat tulevat mahdollisimman tarkoituksenmukaisesti käytetyksi. Tässä tilanteessa, vuonna 1918 syyskuussa, julistettiin laittomaksi joukottain kanadalaisia työväenjärjestöjä, niiden mukana Kanadan SOS, demokraattinen puolue, johon suomalainen sosialistijärjestö kuului osana. Olipa lakkautettujen järjestöjen luetteloon merkitty vielä erikoisesti Kanadan suomalainen sosialistijärjestö. Sama panna kohdistui myöskin työväenlehdistöön ja muun muassa suomalainen työväenlehti Vapaus estettiin ilmestymästä ja muut työväenlehdet joutuivat kärsimään vainosta. Kun suomalaisten työläisten toiminta suurien vaikeuksien jälkeen vuoden 1918 lopussa voitiin uudelleen järjestää ja muodostettiin Kanadan suomalainen järjestö, ryhdyttiin kokoamaan rahastoa Suomen työläisten aseman tunnetuksi tekemiseksi. Meidän veljessiteemme Suomen proletariaatin taisteluille tekivät mahdolliseksi innostuksen, millä suhtauduttiin keräyksiin. Samanaikaisesti kuin Yhdysvaltain puolella vuonna 1919 koottiin niin sanottua miljoonan markan rahastoa, kerättiin täällä samaan tarkoitukseen 7100 dollaria 30 senttiä. Sitten vuonna 1920 koottiin Suomen ulkopuolella olevien pakolaisten hyväksi 4748 dollaria sekä vuonna 1921 edelleen luokkasodan uhrien, orpojen, leskien ja lasten avustamiseksi vielä 3156 dollaria ja suuret määrät vaatteita y. Hän myöhemmin on toimittu useita kertoja Suomen taistelevan työväestön avustamiseksi. Viimeisen parin vuoden ajalla on avustusta kerätty Suomen luokkataistelukannalla olevain työväenlehtien ja vaalitaistelun hyväksi. Vallankumouksellinen innostus jäi Kanadan suomalaiseen työväestöön itämään koston kipinänä kapitalistista valkoterroria ja järjestelmää vastaan. Se on jälkeenpäin vakiintunut Kanadan kommunistisessa puolueessa ja suomalaisessa järjestössä. M-työväenliikkeen muodoissa, joissa suomalaisia työläisiä luokkataistelukannalla yhdistyy. Tunnetaan Suomen vallankumouksen heikkoudet ja siksi riennetään kommunistiseen puolueeseen päättäväisinä siitä, että vuoden 1918 luokkasodan häviö oli Suomen työväen viimeinen häviö. Luokkasodan raskaita uhreja vaatineet kokemukset punnitaan kalliina opetuksina, joita ei saa unhoittaa. Tappio selvittää paljon. Luokkatietoinen työläinen tuntee välinpitämättömyyden turmiollisuuden ja rientää lujittamaan rintamaansa. Tänne Suomesta siirtyneet talonpojat tuntevat vuonna 1918 seuranneet katkerat hetket ja pettymykset. Kulkee myös viestejä, että talonpoikaistoverinsa Suomessakin alkavat jo selvitä harhakäsityksistään. Vallankumousta vastustaneellekin selviää yhtä ja toista, mitä vuonna 1918 ei käsitetty. Päätä painaa, tunnetta kalvaa, aatoksissa liikkuu kysymys, eiköhän erehdystä koskaan voi sovittaa monet vilpittömässä halussaan alkavat alusta, tulevat luokkataistelijain eteen ja tunnustavat. Ehkä sentään taistelussa osoittautuu. Mutta päämurhaajille ja pöyhkeilijoille ei ole anteeksiantoa, heidän tekonsa ja suhtautumisensa vaativat antamaan ansaitun kohtelun. Suomen työväenluokan tuleva voitto vaatii näin menettelemään. Työläisten ja talonpoikain hallitus täytyy nostattaa ja on taisteltava yhdessä. Olemme Kanadassa tänä Suomen luokkasodan kymmenen vuotisena muistohetkenä. Näemme vielä Kanadan työläisissä harhaluuloja, monta pettymystä heillä on edessään ja siksi tunnemme velvollisuudeksemme tarkata virtauksen kulkua. Meidän tulee toimia siinä ja uhrata sille ja sen kautta koko maailman proletariaatin kansainväliselle vapautukselle. Tiedämme, että Suomen työväen tuleva huomen riippuu suurelta osalta juuri kansainvälisen proletariaatinkin taisteluvalmiudesta, vaikkakin lähempänä voittoisan köyhälistön vallankumouksen keskustaa, Neuvostoliittoa, siteet voidaan sen kanssa helpommin järjestää, kunhan kerran ollaan valmiit. Vertailemme täällä vuosien 1918 ja 1919 tapahtumia, työläisvastaisten lakien voimaan saattamista, M muistamme, että Kanadassa muodostaa maataviljelevä väestö lähes puolet asukasluvusta ja vertaamme sen merkitystä työväen luokkarintamaan liittolaisia etsiessä. Luitamme toimintaamme maan työväenliikkeen taistelevan yhtenäisyyden rakentamiseksi ja voittamiseksi kansainväliseen työtä tekevään valtataisteluun ja sen kautta kommunistisen veljeyden yhteiskunnan luomiseksi luokkasodan taistelijankin muistolle. A.T. Hill, Toronto, ONT. Luku miljoonan markan avustus Suomen työväenliikkeelle. Amerikan suomalainen järjestynyt työväestö on aina suurella mielenkiinnolla seurannut Suomen työläisten taisteluja. Vuoden 1905 N. Suurlakon jälkeen tämä mielenkiinto kasvoi huomattavasti. Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön lehdissä selostettiin Suomen tapahtumia säännöllisesti ja näistä selostuksista nähtiin miten hyvin järjestetyn valistustyön kautta suomen työväestö saatiin herätettyä valtiolliseen toimintaan. Työväenjärjestöt kasvoivat, sanomalehtiä perustettiin, työväentaloja rakennettiin ja eduskuntaan saatiin voimakas sosialistinen edustajisto ja viimein vuoden 1917 eduskunnassa olivat sosialistit enemmistönä. Kaikkia Suomen työväenliikkeen saavutuksia seurattiin Amerikassa huolellisesti ja toivottiin paljon. Tammikuulla 1918 alkoi sitten luokkasota, jossa Suomen porvarit saksalaisten sotilaiden ja Ruotsin vapaaehtoisten avustamana raakamaisesti lahtaavat työläisiä ja kukistavat vallankumousliikkeen. Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön lehdissä kerrottiin tästä verilöylystä, jossa suuri määrä työläisiä sai vuodattaa sydänverensä asiansa hinnaksi. Tiedot hirvittävästä valkoisesta terrorista synnyttivät ensiksi hämmästystä. Ei luultu porvaristoa niin eläimelliseksi ja raaksi. Mutta hämmästys oli vain hetkellistä. Sitä seurasi kiukku, oikeutettu viha porvareita kohtaan. Monen Amerikan suomalaisten työläisen omaiset, sukulaiset ja tuttavat olivat joutuneet porvarien raivon uhriksi. Nousi viha, kostonhalu ja samalla vilpitön myötätunto Suomen työväestöä kohtaan. Heitä on autettava. Mutta miten? Tiedettiin, että Suomen paljon lupaava työväenliike oli murskattu raunoiksi. Sen talot ja temppelit poltettu tai takavarikoitu. Sanomalehdet ja julkisuusvälineet hävitetty. Maassa vallitsi Ankara valkoinen terrori. Työväestö oli kaikkia valistusvälineitä vailla. Sen esitaistelijoista oli osa murhattu, osa virui vankiloissa ja kidutuskomeroissa ja osa piileskeli maanpaossa. Mitä me voisimme tehdä? Tämän kysymyksen teki monen, moni amerikan suomalainen luokkatietoinen työläinen. Olisimme valmiit auttamaan Suomen työläisiä. Olisimme valmiit uhraamaan vaikka sydänveremme auttaaksemme heitä, mutta Atlannin meren yli tällaiset uhraukset eivät olleet mahdollisia. Rahaa! Rahaa voimme lähettää. Samaan aikaan saatiin tietoja Suomesta, että siellä sosiaalidemokraattisen puolueen koskemattomana säilynyt aines puuhaili hommissa ja pyrki ottamaan käsiinsä Suomen häviölle joutuneen, mutta ei lopullisesti lyödyn, työväenliikkeen asiat. Tämä ei tyydyttänyt Amerikan suomalaista luokkataistelun kannalla olevaa työväestöä. Tiedettiin, että kun sellaisen verilöilyn jälkeen työväenliike nousee, ei se lähde kompromisseeraajien epävarmoille poluille, vaan hyväksyy selvän luokkataistelulinjan. Käsittäen tällä tavalla tilanteen ryhtyi Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön toimeenpaneva komitea avun keräykseen. Mikään vähäinen apu ei auta. Suomen nouseva työväenliike tarvitsee valistusvälineitä ja ne maksavat rahaa, paljon rahaa. Suomen työväestö oli uhrannut kaikkensa. Amerikan suomalainen luokkatietoinen työväestö käsitti velvollisuudekseen uhrata sen, minkä voi. Päämääräksi asetettiin miljoona markkaa. Tuo summa vähintään tarvitaan, arveltiin. Vaikka summa tuntui ylivoimaiselta, ryhtyi toimeenpaneva komitea toivorikkaana järjestämään keräystä. Miljoona markkaa laskettiin silloisen kurssin mukaan dollareiksi ja, kun tuo dollarisumma jaettiin Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön jäsenmäärällä, tuli jokaisen jäsenen osalle dollaria 18. Keräys suunniteltiin puolitoista vuotta kestäväksi ja jäsenet, jotka eivät osuuttaan heti voineet maksaa, saattoivat suorittaa osuuttaan vaikka dollarin kuukaudessa. Jäsenet saivat erikoiset jäsenkirjat, joihin merkittiin suoritukset kuukausittain. Kun jäsen maksoi osuutensa, sai hän erikoisen miljoonan markan merkin rintaansa, että muutkin näkivät hänen täyttäneen velvollisuutensa. Osasto, joka suoritti osuutensa, sai kunniakirjan. Osastoille lähetettiin puhejäsennyksiä miljoonan markan keräyksestä. Jäsennyksissä selostettiin Suomen työväenliikettä, sen vaiheita ja saavutuksia, sisällissotaa ja sen syitä ja porvarien raakamaista menettelyä. Näiden puheiden kautta ylläpidettiin voimakasta agitaation keräyksen onnistumiseksi ja tilanteen selvittämiseksi. Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön lehdet, toveri, työmies, raivaaja, toveritar ja pilalehti Lapatossu velvoitettiin säännöllisesti kirjoittamaan tästä keräyksestä. Tällä tavalla lähdettiin alkuun. Heti alussa selvästi sanottiin, että keräyksen tarkoituksena on avustaa sellaista työväenliikettä Suomessa, joka jälleen kohottaa siellä selvän luokkataistelun lipun. Tämän ajatuksen takana oli koko Amerikan suomalainen järjestö eheänä ja päättäväisenä. Kukaan ei vastustanut tätä työtä, ei oikeistolainenkaan aines vielä silloin. Mutta kun keräyksessä oli päästy hyvään alkuun, alkaa yksi Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön lehdistä, Raivaaja, ehdotella, että miljoonan markan varat olisi lähetettävä Suomeen heti siellä puhailevalle sosiaalidemokraattiselle puolueelle talojen velkojen ja heidän sanomalehtimiestensä sakkojen maksamiseksi. Linjat alkoivat selvetä. Amerikan suomalaisen työväestön keskuudessa oikeistolainen aines alkoi keskittyä Raivaajan ympärille. Raivaajan tällainen vasta agitationi osaltaan heikensi keräyksen yksimielistä innostusta. Alettiin keskustella siitä, kenelle varat oikeastaan luovutetaan. Myöhemmin Raivaajan kiihotuksesta syntyi riitaakin. Miljoonan markan keräyksen hyväksi tehty agitationi oli niin voimakasta, että kun Raivaaja rupesi tuollaisia ehdotuksia esittelemään, niin suurin osa amerikan suomalaisen sosialistijärjestön jäsenistöstä inhosi sitä. Käsitettiin, miten kovassa rahapulassa Suomen lahtarihallitus juuri silloin oli. Jos Raivaajan ehdotuksen mukaisesti olisi rahasto lähetetty Suomeen sosiaalidemokraateille erikoiseksi sakkorahastoksi, olisivat porvarit panneet toimeen oikeat sakotustalkoot. Porvarien on helppo löytää syytöksiä niinkin vaaratonta henkilöä vastaan kuin sosiaalidemokraattinen sanomalehden toimittaja on. Mentiin edustajakokoukseen vuonna 1919 ja siellä tehtiin miljoonan markan rahaston käytöstä seuraava päätös. Suomen työväenliikkeen uudelleen rakentamista varten kerätty miljoonan markan rahasto luovutetaan sellaiselle vasemmistopuolueelle Suomessa, joka hyväksyy selvän luokkataistelukannan ja pysyy erossa kaikesta kompromissipolitiikasta porvareiden kanssa. Jos vasemmistolaiset saavat enemmistön seuraavassa Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen edustajakokouksessa, on toimeenpanevan komitean lähetettävä rahat heti edustajakokouksen jälkeen Suomen tälle puolueelle. Siinä tapauksessa, jos Suomen sosiaalidemokraattisessa puolueessa tapahtuu hajannus, jonka seurauksena syntyy uusi marksilaisille luokkataisteluperiaatteille perustuva puolue, jolla on Suomen työväenluokan kannatus puolellaan, on toimeenpanevan komitean lähetettävä miljoonan markan rahasto tälle puolueelle käytettäväksi. Tämä päätös hyväksyttiin edustajakokouksessa yksimielisesti. Oikeistolaisetkaan eivät vastustaneet sitä. Mutta ei kulunut pitkää aikaa edustajakokouksen jälkeen, kun raivaaja alkaa uudestaan ja entistä ruokottomammalla tavalla saboteerata keräystä. Alituiseen oli siinä kirjoituksia, joissa koetettiin epärehellisellä tavalla jättää lukijoihin sellainen käsitys, että miljoonan markan rahoja ei ollenkaan tarkoitetakaan lähettää Suomeen, vaan että Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön vasemmistolainen aines käyttää ne omiin tarkoituksiinsa. Menivätpä niinkin pitkälle, että alkoivat lehdessään selittää, että rahat ovat joutuneet yksityisten taskuihin. Kun tähän vielä lisää, että Amerikassa niihin aikoihin vallitsi radikaalivainot, niin käsittää miten arvokasta palvelusta raivaaja ja oikeistolainen aines teki Amerikan sortajaluokalle. Mutta samalla se teki karhun palvelusta itselleen. Luokkatietoinen työväestö näki, miten alas raivaaja ja sen hengenheimolaiset olivat vajonneet mutta vaikkakin tällaisia vaikeuksia oli, jatkettiin keräystä. Keräyksen yhteydessä tehdyn agitationin luonnekin muuttui. Menettelytapakysymykset tulivat esille voimakkaana. Ja rahastoa karttui. Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön toimeenpaneva komitea, joka huolehti rahastosta, koetti useita kertoja lähettää rahoja Suomeen, sillä rahan vaihtokurssi oli hyvin edullinen. Mutta edessä oli voittamattomia esteitä omalla nimellä niiden sijoittaminen Suomen pankkeihin oli aivan mahdotonta. Raivaajan aloitteesta oli Suomen lehdissä käyty ankaraa polemiikkia siitä. Sosiaalidemokraatit alkoivat vaatia sitä yhä äänekkäämmin. Toimeenpanevalle komitealle saapuneiden tietojen mukaan Suomen porvarit odottivat sitä vesi suussa. Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen edustajakokouksessa vasemmistolaiset jäivät vähemmistöksi ja uuden puolueen perustaminen edistyi hitaasti samalla rahan vaihtokurssi muuttui säännöllisesti epäedullisemmaksi. Myöskin käsitettiin, että Amerikan suomalainen oikeistolainen aines oli valmis tekemään mitä vain estääkseen rahas ton lähetyksen Suomen vasemmistolaisille. Tämä käsitys osoittautuikin oikeaksi, kun he tekivät törkeän, mutta epäonnistuneen yrityksen pidättää rahasto Amerikan kapitalistisiin pankkilaitokseen. Tämä yritys tuli kumminkin heidän suureksi harmikseen liian myöhään. Toimeenpaneva komitea oli jo ehtinyt sijoittaa rahaston työmies Forein EXC-hangen välityksellä Suomen pankkeihin, jossa se oli toimeenpanevan komitean määräyksien alaisena ulosmaksettavaksi milloin tarpeelliseksi nähdään. Lähetyksessä noudatettiin Suomen sosialistisen työväenpuolueen keskuskomitean antamia ohjeita ja määräyksiä ja heti kun mainitun puolueen kanssa oli asiat saatu järjestettyä luovutettiin sille koko rahasto Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön edustajakokouksen päätöksen mukaisesti. Koko rahasto oli yli 57 000 dollaria, josta summasta saatiin hyvä joukko yli miljoona markkaa. Kerätty summa olisi ollut huomattavasti suurempi, jos kaikki osastot olisivat lähettäneet keräämänsä rahat toimeenpanevan komitean kautta. Raivaajan kiihotuksesta lähetti Fitzburgin saimaseura keräämänsä rahat Suomen sosiaalidemokraattiselle puolueelle. New Yorkin osasto lähetti huomattavan osan keräämistään varoista Suomen urheiluliitolle. Vielä oli joitakin pienempiä osastoja, jotka lähettivät keräämiään varoja mikä minnekin oman päätöksensä mukaan, vastoin keräyksen alkuperäistä tarkoitusta ja yhteisiä päätöksiä. Toista miljoonaa markkaa oli Suomen vallankumoukselliselle työväenliikkeelle suuri merkityksellinen summa, ja ovat he aikanaan lähettäneet Amerikan suomalaisille tovereille rahastosta vilpittömät kiitoksensa. Mutta vielä merkityksellisempi oli miljoonan markan rahasto Amerikan suomalaiselle työväenliikkeelle. Sen avulla tehtiin voimakasta vallankumouksellista agitationia. Miljoonan markan keräyksen yhteydessä voitiin suomenkieliselle väestölle osoittaa ensinnäkin porvarien raaka, saastainen menettely. Samalla voitiin niin oivallisesti osoittaa parlamentaarisen toiminnan heikkoudet ja puutteet luokkataistelussa. Osaksi tästä rahastosta riidellessä selveni suurille joukoille sosiaalidemokraattien petollisuus ja ruokottomuus niin, että kun vähän myöhemmin tuli kysymykseen Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön erkaneminen Amerikan sosialistipuolueesta, oli noin 80 prosenttia järjestön jäsenistöstä valmis katkaisemaan siteensä vanhollisen sosialistipuolueen kanssa, huolimatta raivaajan ja oikeistolaisten yrityksistä. Miljoonan markan rahasto on edistänyt vasemmistolaisten asiaa sekä Suomessa että Amerikassa. Henry Askeli. Luku, velvollisuutemme Suomen työväenliikettä kohtaan. Me Atlannin valtameren tällä puolen asuvat suomalaiset proletaarit seurasimme syvällä mielenkiinnolla Suomen sisällissodan tapahtumia vuonna 1918. Näimme kuinka luokkasuhteet vanhassa kotimaassamme kärjistyivät siihen pisteeseen, jolloin aseellinen yhteentörmäys luokkien kesken kävi kiertämättömäksi. Suomen luokkatietoinen työväki ei voinut väistää luokkataistelun kehityksen sen eteen asettamaa tilannetta. Se tarttui aseisiin, puolustaakseen itseään porvariston hyökkäystä vastaan. Ja urhoollisesti taistelikin se luokkamme suuren asian puolesta. Sitä innosti luokkamme vapaus ja pyrkimys tehdä mahdolliseksi sosialistisen yhteiskunnan toteuttaminen, vapauttaa proletariaatti kapitalismin orjuutuksesta ja antaa sille vapaa tilaisuus ryhtyä työskentelemään sosialistisen yhteiskunnan rakentamiseksi. Mutta ei ollut kotimaamme työväki, enempää kuin muidenkaan maiden työväki, lukuun ottamatta neuvosto, Venäjän proletariaattia, joka jo silloin oli vapauttanut itsensä, kommunistisen puolueen kouluttama tällaisia tapauksia varten. Se oli saanut ohjeensa sosialidemokraattiselta puolueelta, joka ei ottanut laskuissaan huomioon sitä, että luokkien välinen sota vissillä luokkataistelun asteella tulee työväestön eteen kiertämättömänä. Se ei ollut kouluttanut suomen työväkeä aseellisen vallankumouksen varalle. Ja maassa, missä asevelvollisuus oli ollut poistettu pitkän aikaa, puuttui työläisten enemmistöltä aseellinen koulutus. Osittain näistä syistä ja osittain siitä että se joutui taistelemaan imperialistisen Saksan suurta sotakoneistoa vastaan, tuli kotimaamme työväki sisällissodassa lyödyksi, huolimatta sanoin kuvaamat omasta urhollisuudestaan ja sankaruudestaan, jolla se itseään pitkän aikaa puolusti. Mitä suurimmalla kauhulla seurasimme sitten sisällissodan päättäjäisiä ja sitä seuraavia hirveän ja verisen valkoterrorin vuosia, jolloin Suomen vallassa olijat historiassa ennen kuulumattomalla julmuudella surmasivat ja räkkäsivät luokkasotaan osaottaneita tovereitamme. Me näimme miten he vainonsa vimmassa pyrkivät tuhoamaan koko Suomen työväenluokan, ettei se ikinä enää kykenisi nousemaan ja asettumaan vastarintaan porvariston luokkasortoa vastaan, ja ettei se ikinä enää haaveilisi vapauttaa itseään. Tulinen kostontunnelma täytti silloin meidän sielumme. Lohdutukseksemme saimme todeta kuitenkin, ja varmaankin Suomen porvariston suureksi hämmästykseksi, että tuskin oli surmattujen veljemme maahan vuodatettu veri ehtinyt kuivua, kun jo uusi työväenliike kohotti päänsä Suomessa, nousten päättäväisenä ja äskeisistä kokemuksista rikastuneena kokoamaan luokkamme rivejä uuteen taistelukuntoon. Suomen valkoinen, petomainen porvaristo ei ole kuitenkaan antanut uudesti kohonneen todellisen työväenliikkeen esteettömästi edetä. Samalla kun se on sallinut luokkapetturien, sosiaalidemokraattisten johtomiesten johtaa työväenliikettä harhaan ja solminut liiton heidän kanssaan, on se heidän luvallaan ja heitä apunaan käyttäen pitänyt jatkuvasti yllä valkoterroriaan kumouksellista työväenliikettä vastaan. Se on jahdannut ja vainonnut tätä liikettä, telkien joukottani tyrmiin sen toimihenkilöitä ja aktiivisia jäseniä. Se on hävittänyt sen organit ja laitokset mutta aina on tämä liike noussut uudelleen ja uudelleen. Ja milloin porvaristo on luullut sen hävittäneensä kokonaan maan päältä, on se toiminut maanalaisena. Mistä sitten saa tuo Suomen uusi työväenliike elinvoimansa, se ei enää toimi yksin. Se rakentuu sekä Suomen proletariaatin sisällissodassa saamille kalliille kokemuksille että maailman työväenluokan kokemuksille ja eritoten Venäjän proletariaatin voitokkaan vallankumouksen kokemuksille. Me olemme olleet tilaisuudessa kuulemaan Suomen sisällissodassa mukana oleiden toverien selostuksia siitä, mitä se opetti ja mitä sen tulee opettaa. He ovat sen suurimpana opetuksena painostaneet kuinka tärkeä ja välttämätön ensi ehtoproletaarisen vallankumouksen varustautuessa ja sen voitoon viennissä on leniniläinen kommunistipuolue. Ja se on todellakin tärkeä opetus. Sen ovat jo monet Suomen luokkasodassa mukana olleet toverit oppineet ja alkaneet toimia tämän kokemuksen opettamina. Vielä eivät tarpeeksi suuret työläisjoukot Suomessa ole elävästi omaksuneet tätä tärkeää opetusta. Mutta he oppivat sen nopeasti. Suomen kommunistipuolue opettaa ja innostaa heitä. Se rohkaisee heitä julmimmankin valkoterrorin alaisina toimimaan taitavasti ja pelkäämättä. Suomen kommunistipuolue opettaa kotimaamme proletaareja organisoimaan työläistovereitaan vallankumoukselliseen toimintaan ja tulevan vallankumouksen varalta. Suomen kommunistipuolue opettaa kotimaan proletariaatille leninismin voiton oppia ja taktiikkaa. Olemmeko me Amerikan suomalaiset proletaarit ottaneet riittävän suurella tarkkuudella ja ahkeruudella oppiaksemme Suomen luokkasodan ja maailman työväenliikkeen muista kumouskokemuksista ainakin meidän tulee muistaa, että nämä kokemukset ovat meillekin arvokkaan opetuksen lähde ja meidän velvollisuutemme kotimaan työväestön kalliisiin uhrauksiin nähden ja maailman työväenliikettä kohtaan on ottaa entistä suuremmalla ahkeruudella tutkijaksemme jokaisessa suhteessa Suomen luokkasodan tappion syitä, samalla kun velvollisuutemme on tutkia niitä keinoja miten työväenluokka voi voittaa. Meidän velvollisuutemme yhdessä kotimaan proletariaatin ja muiden maiden työläisten kanssa on kaikella ahkeruudella ja antaumuksella ryhtyä rakentamaan kommunistista liikettä, mikä on ainoa taivallankumouksen onnistumiseen ja työväenluokan vapauttamiseen. Auttamalla parhaamme mukaan Suomen työväkeä kommunistisen liikkeen rakentamisessa ja toimimalla täällä kommunistisen maailmanpuolueen amerikkalaisessa osastossa täytämme velvollisuutemme Suomen luokkasodan muistoa kohtaan. Ho. Puro! Luku, kunnia kaatuneille sankareille. Unohtumattoman kauniin muiston ovat kaikkiin suomalaisiin työläisiin jättäneet ne sankarilliset taistelijamme, jotka sydänverensä vuodattivat koko työväenluokan hyväksi vuonna 1918. Emme löydä kylliksi kauniita sanoja tulkitaksemme tunteitamme Suomen äänettömien kommunardien muiston johdosta rintamilla kaatuneiden, valkoisten hurttien telottamien tai vankilahelvettien tappamien tovereiden ja toverittarien suurin uhraus, mitä voidaan ajatella, on raskauttanut meidän mieliämme. Mutta turhaa on meidän itkien heitä muistella. Kaatuneet urhomme eivät ole meille surun ja murheen testamenttia jättäneet. He ovat antaneet kaatuessaan työväenluokalle yhden velvollisuuden, jatkakaa taistelua, kunnes voitto on saavutettu. Seuraavilla lehdillä julkaisemme kuvia muutamista niistä kymmenistä tuhansista sankareista, jotka luokkasodan pyörteissä riveistämme temmattiin pois. Henkilöt ovat amerikan suomalaisten sukulaisia, joiden poismeno on iskenyt läheisesti haavan valtameren takana raatavaan suomalaiseen työläisrahvaaseen. Eipä silti, että muidenkaan kaatuneiden sankarien muisto olisi amerikan suomalaisille vähemmän arvoinen ei, mutta teoksemme tila ei salli henkilöllisesti ikuistuttaa kaikkien kaatuneiden muistoa. Ne elämäkerrat, jotka tässä julkaisemme kustakin kaatuneesta, soveltuvat varsin hyvin kenen luokkasodassa kaatuneen elämäkerraksi tahansa. Usean elämäkerrasta ilmenee rehellinen, vuosikausia taaksepäin ulottuva toiminta työväen aatteen eteen, kehdosta sorakuoppaan asti. Samalla nämä selostukset osoittavat minkälaisesta aineksesta kokoonpantu oli se armeija, joka keskellä tuimaa talven pakkasta tarttui kivääriin puolustaakseen työväenluokan oikeuksia katalaa porvariluokkaa vastaan. Nämä elämäkerrat olkoon vastauksena porvarien syytöksiin, että Suomen punakaarti muodostui rosvoista ja murhamiehistä. Voisimmeko murhamiehistä ja rosvoista kirjoittaa näin kauniita lehtiä, kuin mitä kaatuneista punakaartilaisista voimme? vain rehellisistä työläisistä voidaan tällaisia elämäkertoja julkaista. Se seikka, että toisista olemme joutuneet kirjoittamaan vähemmän kuin toisista, ei suinkaan merkitse sitä, että pitäisimme heidän muistoaan huonommassa arvossa. Kaikkihan ovat uhranneet henkensä, heidän muistonsa on meille samanarvoinen. Milloin tahansa on suomalainen työväenaines kaikkialla valmis paljastamaan päänsä vuonna 1918 kaatuneille rehellisille työväenluokan taistelijoille. Tämä kallis muisto samalla velvoittaa työväenluokkaa jatkamaan sitä taistelua, jonka ratkeamista kaatuneiden sankarien ei sallittu nähdä. Vain siten voimme täyttää sen testamentin, jonka he ovat kaatuessaan työväenluokalle jättäneet. Luku kaatuneita Amerikan suomalaisten sukulaisia. Yksi, Gustafsson, Paul ja Gustafsson, Alexander, veljeksiä, edellinen syntynyt hangossa. Otti osaa luokkasotaan, joutui vangiksi Lahdessa oli vankina Hämeenlinnassa seitsemän kuukautta, jonka jälkeen päästettiin kotiin kuolemaan luurankona ja mielipuolena. Kuoli muutamia päiviä vapaaksi pääsynsä jälkeen. Jälkimmäinen veljeksistä toimi punakaartin päällikkönä, joutui vangiksi ja ammuttiin seinää vasten kuuden muun hangon pojan kanssa. Ampuminen tapahtui räjähtävillä kuulilla. Koko takaraivo oli irtaantunut. Hän lepää järven rannalla punaisten veljeshaudoissa. Veljeksistä kuoli luokkasodan uhrina vielä kolmaskin, John Gustafsson, joka kuoli nälkään Viaporin vankileirillä. Hän lepää jossain Viaporin sorakuopassa. Kaksi, Ojanen, Arne ja Vallin, Ville. Ojanen on syntynyt Helsingissä 1898. Otti osaa lakkotaisteluihin 1917 ja kuului Punakaartiin alusta alkaen oli mukana useissa taisteluissa, kunnes joutui vangiksi Tampereen valtauksessa. Tampereelta kuljetettiin hänet Raaheen, sieltä Tammisaareen, jossa kuoli elokuussa 1918. Vallin syntynyt Hämeenkyrössä. Otti osaa lakkoihin 1917 ja oli punakaartissa alusta lähtien. Taisteli joukkuepäällikkönä useilla rintamilla joutui vangiksi Kangasalla, kuljetettiin Poriin, missä ammuttiin toukokuun 13. päivänä 1918 noin 18 miestä käsittävässä joukossa. Kolme, Mäkelä, Eino. Syntynyt Kouvolassa 1899. Taisteli Mänty Harjun rintamalla. Joutui vangiksi Kyminlinnassa sai Riihimäen vankileirillä nelistävän keuhkotaudin, johon kuoli muutama viikko sen jälkeen, kun vapautui vankileiriltä. Nieminen, Ville. Oli innokas työväen mies jo varhaisesta nuoruudestaan. Oli ammatiltaan seppä ja työskenteli useimmissa Etelä-Suomen kaupungeissa. Bobrikoffin aikana vangittiin hänet porissa erään pitämänsä puheen johdosta. Hänet karkotettiin maanpakoon, mutta Bobrikoffin murhan jälkeen palasi takaisin. Luokkasotaan otti hän osaa, ja oma tyttönsä kertoo hänet viimeksi nähneensä Toijalassa. Sen jälkeen ei kukaan ole hänestä mitään kuullut. Neljä ryhmäkuvassa ovat Väinö Halmela, yksi, Yrjö Niemi, kaksi, ja Vihtori Mäkelä, kolme. Väinö Halmela, Torpan poika syntynyt Ikaalisten Sikurin kylässä tammikuun neljäntenä päivänä 1895 otti osaa maatyöväen lakkoon ja suullakkoon 1917. Punakaartissa toimi hän joukkoosastojen johtajana Ikaalisten ja Nuutin rintamilla, ottaen osaa useihin taisteluihin. Joutui kadoksiin huhtikuulla 1918. Yrjö syntynyt Hämeenkyrössä 1889, oli rintamamiehenä lukuisilla rintamilla, viimeksi Lahdessa, jossa joutui vangiksi kuljetettiin vankina Raaheen ja sieltä Tammisaareen, jossa kuoli kesäkuussa 1918. Vihtori Mäkelä, syntynyt Ikaalisissa Sikurin kylässä 1897, toimi rintamamiehenä useissa taisteluissa. Oli vankina Lammilla, jossa hänet ammuttiin toukokuussa 1918. Viisi, Vasenius, Lauri, Rautavaara, Jukka ja Ruokonen, Kalle Anton. Lauri Vasenius kaatui rintamalla. Hän oli jäsenenä Tampereen työväen yhdistyksessä ja toimi yhdistyksen teatterin kulissimiehenä. Jukka Rautavaara oli myös Tampereen työväen yhdistyksen jäsen ja teatterin kulissimies. Hän kuoli Riihimäen vankileirillä 1918. Kalle Ruokonen, syntynyt heinäkuun 27. päivänä 1884 kuului jäsenenä Tampereen työväenyhdistykseen noin 15 vuoden ajan, toimien hänkin työväen teatterin kulissimiehenä ja näyttämömestarina. Rehellisenä ja ystävällisenä saavutti hän teatterin henkilökunnan ja muidenkin tovereiden suosion. Hän otti osaa vallankumoustaisteluihin ensin Kyröskosken rintamalla, sitten tiedusteluosaston apulaispäällikkönä Tampereella ammuttiin Tampereen hautausmaalla toukokuun neljäs päivänä 1918 eräiden tovereiden raukkojen tekemän ilmiannon perusteella. Jälkeen jäi vaimo ja kolme tytärtä. Kuusi, Koskinen, Jalmari ja Mielonen, Leo. Koskinen oli punakaartissa ja kaatui taistelussa Lahden rintamalla. Leo Mielonen, syntynyt toukokuun 16. päivänä 1895 Lappeella, ammuttiin huhtikuun 28. päivänä Lappeenrannassa. Häneltä jäi vaimo ja yksi lapsi. Seitsemän tyypillinen torppariperhe ikalisista, joka joutui valkoisten kostonraivon uhriksi. Kaksi perheen jäsentä Aleksi Halmela ja Väinö Halmela tapettiin. Kahdeksan Broman Martti Eili syntynyt 10. marraskuuta 1899 Normarkussa, ammatiltaan tuntikirjuri. Liittyi 1916 Tiejoen sosiaalidemokraattiseen nuorisoosastoon ja sen kautta puolueeseen toimien osastonsa puheenjohtajana vuoden 1918 alusta. Suoritti vahtipalvelusta kumoustaistelun kestäessä. Kuoli Tammisaaren vankileirillä 20. heinäkuuta 1918. 9. Heikkilä, Richard, Pälkäneellä ammutun Juho Heikkilän poika, kotoisin Mäntyluodosta. Joutui valkoisten vangiksi Urjalassa ja ammuttiin toukokuun 7. päivänä 1918. 10. Tiljönder, Victor. Syntynyt Iitin pitäjässä vuonna 1901. Nuorukainen taisteli Mäntyharjun rintamilla Kuusankosken ensimmäisessä komppaniassa. Kaatui tuohikodissa Valkealan pitäjässä huhtikuun lopulla. Hänen veljensä Arne kaatui samassa taistelussa. Poikien isä Viktor ammuttiin voikkaalla. 11. Sorvali Kalle. Syntynyt Tervajoella Viipurin L vuonna 1899. Otti osaa taisteluihin Viipurissa ja ympäristöllä. Valkoisten valottaessa Viipuria nähtiin sorvalin haavoittuvan. Hänen arvellaan joutuneen sairaalaan, jossa lahtarit ovat hänet nähtävästi tappaneet. Häneltä jäi vaimo ja yksi poika. 12. Pietiläinen, Väinö. Ammatiltaan Seppä. Otti osaa luokkasotaan. Tapettiin Tammisaaren vankileirillä. Oli kuolessaan noin 32 vuoden ikäinen. 13. Penttinen, Heikki syntynyt 1889 ja murhattiin valkoisten toimesta Elisenvaarassa maaliskuun toisena päivänä kello 11.50 illalla vuonna 1918. 14. Huttunen, Janne, syntynyt Tuusniemen pitäjässä Kuopion läänissä, syyskuun 4. päivä 1873. Työskenteli sahalaitoksella Viipurin läänissä ennen luokkasotaa. Hän oli työväenjärjestöjen toiminnassa mukana parikymmentä vuotta, kuuluen viimeksi Härskijärven työväen yhdistykseen ja Suomen sahateollisuusliittoon. Luokkasodan puhjettua liittyi saaren punakaartiin ja taisteli Lappeenrannan rintamalla. Joutui valkoisten vangiksi Saimaan saaristossa huhtikuun 26. päivänä. Valkoiset murhasivat hänet raala tavalla Kuisaaressa Ruokolahden pitäjässä. Häneltä jäi vaimo ja kaksi poikaa. 15. Viitasaari, Jukka. Ammatiltaan leipuri. Eläessään siisti ja tiedonhaluinen. Kulutti melkein kaikki joutoaikansa lukemisessa ja työväen riennoissa. Joutui luokkasodan jälkeen Pietarissa Kuusisen klubissa tapahtuneen murhatyön uhriksi. 16. Tolonen, Akseli, metallisorvaaja, syntynyt vuonna 1890. Otti osaa luokkasotaan punaisten puolella. Joutui Tampereen vallotuksessa vangiksi, kuoli Tampereen vankileirillä Nälkään kesäkuun ensimmäisenä päivänä 1918. 17. Mäkinen, Oskar. Syntynyt Heinolassa. Otti osaa Vilppulan ja Lempäälän taisteluihin. Kaatui Lempäälässä huhtikuussa 1918. 18. Koivunen, Yrjö. Syntynyt Pihlavassa Turun ja Porin läänissä kaatui taistelussa alhaisissa Turun ja Porin läänissä. Oli kuollessaan vasta 18 vuoden ikäinen. 19. Selin, Hanna. Murhattiin Voikan tehtaalla toukokuun alkupuolella 1918. Hän oli säikähtänyt kahta heinäladossa piileskelevää valkoista. Tapauksesta kertoi hän muille, tietämättä ketä ladossa oli. Pakoilijat vangittiin, mutta laskettiin parin viikon kuluttua vapaiksi. Kun sitten valkoiset olivat valottaneet paikkakunnan, joutui Hannaselin telotettavaksi muka ilmiantajana. Vielä haudan partaalla pyysi hän valkoisia säästämään hänet, koska ei tietänyt tehneensä mitään vääryyttä. Mutta valkoinen luokkakosto ei tiennyt mitään armosta eikä oikeudesta. 20. Toivonen, toivo. Ammatiltaan suutari. Hän oli Petäjäveden työväenyhdistyksen perustajia toimien siinä vuodesta 1905 lähtien. Hän oli kuolemansa saakka ensimmäisiä miehiä tehtävien täyttämisessä työväen talolla. Valkoiset murhasivat tämän innokkaan työväen miehen Petäjävedellä maaliskuun 14. päivää vastaisena yönä kello yksi. Hänet oli raahattu metsään, jossa mitä julmimmalla tavalla murhattiin. Kuollessaan oli hän 34-vuotias. Toivosen ja eräiden muiden petäjäveteläisten murhasta toimitettiin jälkeen tutkimuksia ja sanomalehdissä olleet hämmästyttävät paljastukset herättivät suurta huomiota. Syvällä surulla toverit muistavat kunnon luokkataistelijaa. 21. Vainio Väinö. Syntynyt Forssassa 1886. Oli nuorena miehenä käynyt Amerikassa, josta palasi Suomeen, Haukiputaalle 1905. Oli vuoteen 1918 saakka Haukiputan lastausosuuskunnan toimitusjohtajana. Otti Haukiputan työläisten mukana osaa Oulun taisteluun. Joutui Oulussa vangiksi, sai kahdeksan vuoden tuomion ja oltuaan 11 kuukautta Tammisaaressa pääsi parantumattomana sairaana ehdonalaiseen vapauteen vankilassa ollessa oli hänessä toimitettu leikkaus, mutta huonon hoidon takia ei voinut enää vapauteen päästyäänkään toipua, vaan kuoli kirurgisessa sairaalassa maaliskuun 10. päivä 1920. Vainiolta jäi suuri perhe. Ystävällisen ja suoran luonteensa takia oli toveri Vainio työväen piireissä pidetty henkilö. 22. Joensuu, Matti Kaksoisvee, maanviljelijän poika, toimi päällikkönä Kurun punakaartissa joutui vangiksi Tampereen vallotuksessa ja myöhemmin ammuttiin. 23. Jaatinen, Janne. Matkalla neuvostovenäjältä Suomeen haavoittui suojeluskuntalaisten kuulista. Sai haavoittuneena kaivaa itse hautansa, jonne sitten ammuttiin. Hän toimi punaisten avustuskomitean lähettinä luokkasodan jälkeen. Ampujat ryöstivät 40 000 markkaa. 24. Kataja, Juho. Syntynyt Tyrvään pitäjässä vuonna 1863. Työskenteli monilla paikkakunnilla ja monenlaisissa töissä yrittäen jonkun aikaa maanviljelystä karkussa. Oli perustavia jäseniä Karkun salokunnan työväen yhdistyksessä ja vuoden 1905 suurlakon aikana paikallisen punakaartin päällikkönä ynnä muissa luottotoimissa. Vuoden 1918 luokkasodan alussa alkoi kata ja koota ja harjoittaa punakaartin osastoa karkussa, toimien komppanian päällikkönä, esikunnassa ja myös rivimiehenä rintamilla. Joutui vangituksi, mutta välttyi ensimmäisiltä lastauksilta. Joutui Tammisaaren vankileirille ja kuoli siellä kesäkuun kolmantena kymmenentenä päivänä 1918. Hänelle oli Tammisaaressa tarjottu jotain lääkettä pahoinvointiin. Ensin oli hän kieltäytynyt sitä nauttimasta, koska huomasi sen tuottavan kovia tuskia. Nautittuaan kuitenkin tuota lääkettä oli hän muutaman tunnin kuluttua kuollut. 25. Partainen, Karl P., syntynyt Helsingissä 1876. Työskenteli vaihdemiehenä Sörnäisten rautatieasemalla, kuului ammattialansa ammattiosastoon ja toimi siinä erilaisissa luottamustehtävissä. Otti osaa luokkasotaan Punakaartissa saksalaisten valotettua Helsingin joutui hän vangiksi. Kohtalotoveriensa kertoman mukaan vangitsijat rääkkäsivät häntä pistelemällä pistimillä niin, että hän menetti järkensä. Vasta sen jälkeen hänen elämänsä lopetettiin ampumalla. 26. Turkia, Anton. Syntynyt 1872. Kalliokosken työväen yhdistyksen puheenjohtaja, Kymin työkomisarina. Kuului sahateollisuustyöväen liittoon tuomittiin kuolemaan lahtarien kenttäoikeudessa kymissä ja murhattiin toukokuun 12. päivänä 1918. 27. Inberg, William Kaksois V, kalastajan poika, syntynyt 1896 Fiskössä, alhaisissa. Otti sankaruudella osaa punakaartin taisteluihin 1918 ja kaatui Normarkun rintamalla valkoisten kuulan lävistämänä. 28. Lunden, Alvar. Luokkasodan alkaessa oli Lunden vasta 18 vuoden ikäinen, mutta nuoruudestaan huolimatta lähti hän taisteluun köyhien ja sorrettujen puolesta. Lähtiessään rintamalle oli hän hyvästiksi sanonut, vaikka minua jää suremaan isä, äiti ja siskot, niin minun täytyy taistella viimeiseen saakka. Viimeksi oli hänet nähty Lahden rintamalla. Tietymätöntä on kaatuiko hän taistelussa vai tuliko ammutuksi sorakuoppaan. 29. Alanen Arne Arttur Syntynyt Tampereella, kenkätehtaan työläinen, kuollessaan 21-vuotias. Havoittui Tampereen puolustuksessa ja joutui kaupungintalolla sijaitsevaan punaisten sairaalaan. Sielläkään ei hän ollut turvassa, sillä valkoisten luoti tunkeutui vielä ikkunan läpi maaliinsa. Veri juoksi kuiviin ja toveri Alanen kuoli ennen kuin näki vihollisten lopullisesti voittavan kaupungin. Toveri Alanen kuului useita vuosia kenkätehtaan ammattiosastoon toimivana jäsenenä ja Punakaartiin sen perustamisesta alkaen. Hän oli uskollinen ja pelkäämätön punasotilas, aina valmiina kutsun saatua käymään taisteluun. 30. Pehkonen Otto syntynyt 1898, murhattiin Elisenvaarassa maaliskuun toisena päivänä kello 11.50 illalla vuonna 1918. 31. Grönruus, Uno. Syntynyt tammikuun 15. päivänä 1893, Porissa. Kuului punakaartiin, toimien kirjurina. Kuoli nälkään Hämeenlinnan vankileirillä vuonna 1918. 32. Aho Augusaint syntynyt Juvalla marraskuun 15. päivänä 1875 ja kuoli Helsingissä joulukuun 27. päivänä 1919. Oli kirvesmiesten ammattiosaston jäsen. Kuului Punakaartiin ja joutui taistelemaan valkoisia vastaan ensin Hakalundissa ja sitten Hämeen rintamalla, Hauholla ynnä muualla. Valkoisten valtaan päästyä joutui Hämeenlinnassa Poltinahon vankileirille. Siellä sai hän kokea kaikki vankileirikärsimykset, kunnes Helsinkiin siirrettyä hänet täytyi toimittaa Marian sairaalaan, jossa lääkärin veitset avustivat hengen menoa. Siihen päättyi tämän kunnon toverin kärsimysrikas elämä. 33. Kukkula, Aaron Syntynyt Ikaalisissa 1895 otti osaa lakkotaisteluihin keväällä 1917. Kuului punakaartien alusta alkaen ja taisteli useilla rintamilla. Joutui vangiksi Tampereen valtauksessa. Kuljetettiin sen jälkeen Raaheen ja sieltä Tammisaareen, missä kuoli heinäkuun 12. päivänä 1918. 34. Mattila, Johan syntynyt Maattilassa Kankaanpään pitäjässä Turun ja Porin läänissä vuonna 1888. Taisteli luokkasodassa punakaartin riveissä ja joutui vangiksi laihialla. Sieltä vietiin hänet Lahteen, jossa sai muiden vankien seurassa olla yöt päivät paljalla vainiolla pitkän aikaa. Tutkintojen jälkeen siirrettiin hänet Hämeenlinnaan, jossa hän kuoli nälkään. 35 Parpala, väinö, syntynyt helmikuun 26. päivänä 1893 sippolassa, jossa isänsä oli opettajana. Kävi koulua viimeksi teollisuuskoulua toimien sen jälkeen lämmittäjänä ja myöhemmin Helsingin kone ja siltarakennus Oy S. Liittyi luokkasodan aikana punakaartiin ja joutui vangiksi Viipurin vallotuksessa siirrettiin kesäkuussa Tammisaaren vankileirille, jossa sai virua syyskuuhun saakka. Päästyään kotia, kuoli hän vankileirikurjuuden seurauksista. Kuollessaan oli hän lausunut, rauhassa, se kuolee tämä poika. 36. Rantala, Albin. Kotoisin Helsingistä, 20-vuotias. Kuoli Hämeenlinnan vankileirissä. 37. Nieminen, Yrjö Oskari syntynyt Mäntsälässä joulukuun 9. päivänä 1894. Kotipaikka Helsinki. Joutui jo nuorena tuntemaan kapitalismin kovan kouran. Yritti useampaa ammattia, mutta ei tahtonut saada työvoimaansa kaupaksi. Ryhtyi sitten ajuriksi. Suurlakon jälkeen 1917 hän möi hevosensa ja liittyi punakaartiin. Hän joutui tiedustelujoukkueeseen, mutta siirtyi sitten kuularuiskuosastoon. Porvoon taistelussa haavoittui hän niin pahasti, että joutui sairaalaan. Toivuttuaan lähti hän uudelleen taisteluun, joutuen nyt Kavantsaaren rintamalle, jossa hän toimi panssarijunan tykkimiehenä. Palattuaan tältä rintamalta toimi hän ratsuväessä, kunnes joutui kotkassa vangiksi. Sieltä lähetettiin hänet Haminaan, jossa useiden muiden tovereiden kanssa ammuttiin tutkimatta toukokuun 11. päivänä 1918. 38. Salonen Erkki Aleksander. Syntynyt Tampereella. Ammuttiin kotikaupungissaan Tampereella kolme ja puoli viikkoa sen jälkeen, kun kaupunki oli joutunut valkoisille. Oli kuolessaan 20-vuotias. Hän otti osaa taisteluihin viimeiseen saakka. Vangittuaan Salosen olivat etsivät vieneet hänet entiselle venäläiselle kasarmille päävahtiin, jossa kuolemaan tuomituita säilytettiin. Siellä vankeja piestiin ja koetettiin saada tunnustamaan. Vangitsemisen jälkeen seuraavana aamuna oli Erkki 30 muun vangin mukana viety sorakuopan reunalle. Pohjolan kevätauringon noustessa heidät siihen murhattiin, kun heidät sitä ennen oli pakotettu riisumaan vaatteensa. Erkin kerrotaan astuneen kuolemaan uljana ja erään toverinsa kanssa kumouslaulua laulaen. Mitään yksityisluontoista rikosta ei Erkki Salonen ollut tehnyt. Riitti, kun hän oli punakaartilainen. Valkoiset murhaajat eivät nuoruuttakaan ottaneet huomioon. 39. Hämäläinen Albe. Hän oli maailmansodan aikana ollut kolmatta vuotta Venäjän armeijassa. Huonot työolot ja ehkä osittain seikkailuhalu oli hänet sinne johtanut. Taisteluissa oli hänellä menestystä, saaden kunniamerkkejä ynnä muuta. Sitten haavoittui hän ja sai luvan palata Suomeen. Sitten tuli vallankumous. Hämäläinen sai määräyksen jonkun verran toinuttuaan liittyä Suomessa oleviin joukkoihin. Kesällä 1917 oli hän porissa toimien etupäässä tulkkina. Ruvettiin järjestämään punakaarteja ja silloin hämäläinen siirtyi Kokemäelle, jossa oli ympäristön punakaartilaisten harjoituspaikka. Sitten lähdettiin rintamille. Taisteluissa ammuttiin hämäläiseltä toinen käsi pois ja sitä ennen oli hän haavoittunut lievemmin, mutta ei ollut siitä välittänyt, sillä hän oli semmoiseen tottunut. Hän oli haavoittuessaan karkun rintaman ylipäällikkö. Veljensä Lauri Hämäläinen, joka myös haavoittui samassa taistelussa, oli osastopäällikkönä. Albe joutui haavoituttuaan sairaalaan poriin. Kun kaupunki joutui valkoisille, oli siellä piileskelevä kauvatsalainen rahamies Oskari Marttila esitellyt, että Albe on vaarallinen. Sen jälkeen valkoiset veivät Albe Hämäläisen ja sen kommin ei hänestä kukaan ole kuullut. Hänen veljensä Lauri Hämäläinen kuoli Hämeenlinnan vankileirillä nälkään. 40 Virta, Antti. Kokkolan työväenyhdistyksen toimihenkilöitä. Luokkasodan puhjettua oli hän niin sanotun lentävän osaston komentajana Kokkolassa ja myöhemmin muualla. Joutui vangiksi ja lahtarit tappoivat ja hautasivat suohon nurmossa. Jälkeenpäin on Kokkolan työläisten toimesta hänen ruumiinsa kaivettu pois suosta ja tuotu Kokkolan hautausmaalle, johon on pystytetty yhteinen muistopatsas hänelle ja August Suokolle. Virta oli Suomen työväenliikkeen mukana sen alkuvaiheesta lähtien. 41. Ahvenlampi, Efraim. Kotoisin ikaalisten pitäjästä, miettisten kylästä. Lahtarit raahasivat hänet kotoaan läheiseen metsään, jossa hänet murhasivat. Toveri Ahvenlampi oli murhattaessa 57 vuoden ikäinen. Murha tapahtui keväällä 1918, jolloin telotusvimma oli parhaassa käynnissä. 42. Heikkilä, Juho. Ammuttiin vankina ollessaan Pälkäneellä huhtikuun 20.6. päivänä 1918. 43. Halme, Oskar, Alfred. Ammatiltaan Vaskisepä. Otti osaa työväenliikkeeseen. Toukokuun ensimmäinen päivänä valkoiset valottajat ampuivat hänet ilman tutkintoa tai tuomiota Forssan hautausmaalla satojen muiden työläisten mukana. 44. Palonen, Paavo Johannes. Syntynyt Helsingissä marraskuun 27. päivä 1899. Joutui Normarkussa tiedusteluretkeltään haavoittuneena lahtarien käsiin. Toverit, jotka pääsivät pakenemaan punaisten puolelle, sanoivat Palosen olleen haavoittuneen vain jalkaan. Lahtarit ampuivat vangiksi saatuaan hänelle kuulan rintaan. Kuolinpäivä helmikuun lopulla. Toveri P kuului Helsingin peltiseppien ammattiosastoon. a mukana lähti hän ensin Turun puolelle ja, kun toiset lähtivät lomalle Helsinkiin, liittyi toveri P Turun ratsuväkeen ja silloin tuli lähtö Normarkun rintamalle, jolle tielle jäi. 45. Huttunen, Aatu. Syntynyt Tuusniemen pitäjässä Kuopion läänissä tammikuun kolmantena kymmenentenä päivänä 1885. Jo nuorena joutui hän vieraan palvelukseen ja sai katkerasti kokea porvarillisen yhteiskuntajärjestelmän nurinkurisuutta. Ennen luokkasotaa työskenteli hän sahatyöläisenä Viipurin läänissä Häskiän saaren sahalla, kuuluen tällöin työväen yhdistykseen ja Suomen sahateollisuusliittoon. Luokkasodan puhjettua liittyi punakaartiin ja joutui valkoisten vangiksi Saimaan saaristossa huhtikuun 28. päivänä. Valkoiset kuljettivat hänet vuoksenniskalle ja murhasivat hänet usean muun toverin kanssa raalla tavalla toukokuun 18. päivänä 1918. Häneltä jäi vaimo ja kolme alaikäistä lasta. Vainaja oli hiljainen ja siivoluonteeltaan, mutta horjumaton periaatteeltaan ja päättäväinen toimissaan. 46. Pettersson, Kustaa Gabriel. Syntynyt Tampereella. Kenkätehtaan työläinen liittyi 18-vuotiaana punakaartiin. Joutui Tampereen vallotuksessa valkoisten vangiksi. Oli vankina yli 16 viikkoa. Vankilassa ollessaan sai keuhkotaudin, jota sairasti kotonaan 6 kuukautta ja sitten kuoli. 47. Hiidenuhma, Erkki Hjalmar. Syntynyt Kyröskoskella toukokuun 15. päivänä 1883, ammatiltaan viilari. Kuului Lohjan punakaartiin, ottaen osaa esikunnan toimiin ja varsinaisiin taisteluihin useilla rintamilla. Joutui vangiksi Lahdessa toukokuun ensimmäinen päivänä. Tuotiin Lahdesta Hämeenlinnan vankileirille, missä kuoli kesäkuun 16. päivänä 1918.